Verne, Jules, maailman ympäri 80 päivässä. Luku 1, Phileas Fogg ja Paspartuu ottavat toisensa, toinen palvelijaksi, toinen herraksi. Vuonna 1872 talossa numero 7 Saville Raukalun varrella, Burlington Gardens, samassa talossa, jossa Sheridan kuoli 1816, asui Phileas Fogg, eskuire, eräs Lontoon Reform Clubin kummallisimpia ja etevimpiä jäseniä, vaikka hän näytti panneen silmämääräkseen olla tekemättä mitään sellaista, joka vetäisi huomiota puoleensa. Eskuire on Englannissa tavallinen arvonimi, joka pannaan nimen perään ja vastaa meillä herra sanaa. Nimen edellä käytetään mister. Tässä talossa, niin kuin jo sanottiin, oli asunut eräs niitä suuria miehiä, jotka ovat tuottaneet kunniaa Englannille, ja nyt siinä asui Phileas Fogg, omituinen henkilö, josta ihmiset eivät tienneet niin mitään. Se vain tiedettiin, että hän oli hyvin säntillinen mies ja parempia gentlemanneja Englannin ylhäisissä piireissä. Sanottiin häntä byronin näköiseksi nimittäin pään suhteen, sillä hänen javoissaan ei ollut mitään moitteen sijaa niin, hän oli byron, mutta byron, jolla oli viikset ja poskiparta, ja byron ilman intohimoja, joka olisi saattanut vanhenematta elää tuhannen vuotta. Englantilainen hän kyllä oli, tuo Phileas Fogg, mutta lontoolainen hän oikeastaan kenties ei ollut. Ei häntä koskaan nähty pörssissä, ei Englannin pankissa, ei ainoassakaan sitin kauppakonttorissa. Lontoon satamiin tai laivatokkiin ei vielä koskaan ollut tullut Phileas Foggin varustamaa laivaa. Hänellä ei ollut sijaa ainoassakaan hallinnollisessa virastossa. Hänen nimensä ei ollut koskaan kaikunut missään asianajajain yhdistyksessä, ei Templessä, ei Lincoln's Innissä, ei Grace Innissä. Eikä ollut hänellä koskaan asioita ajettavina kanslerin virastossa, ei kuningattaren pankissa eikä kirkollisasiain virastossa. Ei hän ollut tehtaan isäntä eikä tukkukauppias eikä pikkukauppias eikä maanviljelijä. Ei hän ollut jäsenenä ainoassakaan niistä monen monista seuroista, joita Englannin pääkaupungissa on lukemattomia, Society of harmonikasta hamaan Society of Entomologyyn asti, jonka tarkoituksena on vahingollisten hyönteisten hävittäminen. Phileas Fogg oli Reform Clubin jäsen, ja siinä se. Joskin kummeksuisi sitä, että näin salaperäinen herrasmies oli jäsenenä niin arvokkaassa seurassa, niin hän tietäköön hänen tulleen sinne herrain Baring Brothers esityksestä, joilla hänellä oli avonainen luotto. Siitäpä hänellekin jonkinlainen näky, joka perustui siihen, että hän säännöllisesti maksoi sekkinsä näytettäessä juoksevan tilinsä lukuun. Oliko hän rikas, tuo fileas Fogg? Epäilemättä. Mutta miten hän oli rikkaaksi tullut, sitä eivät tienneet nekään, jotka muuten tietävät kaiken maailman asiat, ja Mr. Fogg oli viimeinen, jolta semmoista olisi sopinut mennä tiedustamaan. Oli miten oli, tuhlari hän ei ollut eikä ollut saitakaan, sillä milloin vain puuttui joku summa täytteeksi tähän tai tuohon jaloon tai hyödylliseen yritykseen, silloin hän sen lahjoitti kaikessa hiljaisuudessa, jopa nimettömästikin. Sanalla sanoen, ei vaitelijaampaa toista kuin hän. Hän puhuikin niin vähän kuin mahdollista, ja tuo hiljaisuus se teki hänet vielä salaperäisemmäksi. Hänen elämänsä oli kaikkien nähtävissä, mutta minkä hän teki, se oli niin matemaattisesti aina samaa, että mielikuvitus turhaan olisi hakenut sille verran vetävätä. Oliko hän matkustellut? Kyllä kai, sillä ei kukaan tuntenut maailmankarttaa niin hyvin kuin hän ei ollut niin kaukaista kolkkaa, josta ei hänellä olisi ollut erikoistietoja. Parilla lyhyellä, mutta selvällä sanalla hän selvitti tuhannet arvelut, joita klubissa lausuttiin kadonneista tai eksyneistä matkustajista, hän lausui julki oikeat todennäköisyydet, ja hänen puheensa oli usein kuin tietäjän, ja ainappa sitten nähtiinkin hänen olleen oikeassa. Kyllä kai tuo mies oli matkustanut joka paikassa, ainakin hengessään. Varmaa oli ainakin, ettei Phileas Fogg moneen vuoteen ollut liikkunut Lontoota ulompana. Niistä, joilla oli kunnia tuntea häntä lähemmin kuin muut, ei yksikään sanonut nähneensä hänen kulkevan muuta tietä kuin sitä, mikä vei hänen kotoansa klubiin. Ajankulukseen ei hän tehnyt muuta kuin luki sanomalehtiä ja pelasi vistiä. Tässä äänettömyyden pelissä, joka oli niin omiansa hänen luonteeliin, hän usein voitti, mutta voittojansa ei hän milloinkaan pannut kukkaroonsa, vaan ne siirtyivät hänen menosäännössänsä hyvän tekeväisyysosastoon. Olkoon muuten sanottu, että Mr. Fogg pelasi ainoastaan pelin eikä koskaan voiton vuoksi. Peli oli hänestä taistelua, ottelua vastuksia vastaan, mutta ottelua, joka ei vaatinut liikkumista, paikan muuttamista eikä väsymystä, ja se oli juuri hänen luonteensa mukaista. Phileas Foggilla ei ollut vaimoa eikä lapsia, ja sehän saattaa tapahtua kunniallisimmillekin miehille, ei hänellä myöskään ollut sukulaisia eikä ystäviä, tähän harvinaisempi seikka sentään. Phileas Fogg asui yksinään talossa Saville Rovin varrella, ja sinne ei päässyt kukaan. Millaiselta asunto sisästä näytti, siitä ei ollut puhetta milloinkaan. Hänellä oli yksi ainoa palvelija. Murkinat ja päivälliset hän söi klubissa aina määrättyinä aikoina kronometrin mukaan, samassa salissa, saman pöydän ääressä, koskaan tarjoamatta mitään klubikumppaneillensa, tuomatta milloinkaan sinne vierasta mukanaan. Hän tuli kotiin vasta yöksi, pannen maata aina ummelleen kello 12, milloinkaan käyttämättä hyödykseen niitä komeita huoneita, joita Reform Club piti jäsentensä varalta. Vuorokauden 20 tunnista hän vietti kymmenen kotonansa käyttäen ajan osaksi makuuseen, osaksi pukeutumiseen. Hän käveli muuttumatta samanlaisilla askelilla klubin etusalin vahatulla parkettilattialla tahisalin ympäri kulkevalla parvekkeella, jonka yli kaareilee sinilasinen kupu nojaten 20 punaiseen joonialaiseen porfyyripilariin. Klubin keittiöt, aitta, kalasumput, maitohuoneet varustivat hänen ateriansa herkuilla. Klubin palvelijat, totiset miehet mustissa hännystäkeissä ja pehmoisissa jalkineissa kantoivat hänelle ruuat erityisissä posliiniastioissa pöydälle, joka oli katettu komealla saksilaisella pöytäliinalla. Erityisissä klubin lasikarafiineissa tuotiin hänelle sherryt, portviinit tai kanelilla ja muilla ryydeillä höystetyt vahtoviinit. Klubin jäällä, jota suurilla kuluneilla tuotiin Amerikasta, hän. Jäädytti juomiansa ei liian vähän eikä liian paljon, vaan kohtuulliseen viileyden asteeseen. Jos tuommoinen elämä on omituista, niin täytyy sanoa, että omituisuus osaa sentään pitää hyviä päiviä. Talo Saville rovin varrella oli erittäin mukavasti laitettu, ilman mitään komeutta kumminkin. Muuten, koska isäntä noudatti muuttumattomasti samoja tapoja, ei palveluskaan ollut mutkallista. Mutta sanomatonta säännöllisyyttä ja täsmällisyyttä Phileas Fogg vaati palvelijaltansa. Juuri tänään lokakuun toisena päivänä hän oli antanut eron palvelijallensa James Forsterille siitä syystä, että tämä oli uskaltanut tuoda partavettä, joka oli 84 Fahrenheitin astetta lämmintä sen sijaan, että sen olisi pitänyt olla 86 asteista. Nyt hän paraillaan odotti uutta palvelijaa, jonka oli määrä tulla kello 11 ja puoli 12 välillä. Phileas Fogg istui nojatuolissaan, jalat yhdessä kuin sotamiehellä paraadissa, kädet polvilla, ruumis suorana, katselen viisarin kulkua pöytäkellossa, joka oli semmoinen konstikas laitos, että se näytti tunnit, minuutit, sekunnit, päivät, kuukaudet ja vuodet. Kello löi neljännestä yli yhdestoista. Täsmälleen puoli kaksitoista oli Mr. Foggin tapana lähteä klubiin. Samassa kuului koputus sen pienen salin oveen, jossa Phileas Fogg silloin istui. Virkaeron saanut James Forster astui sisään. Uusi palvelija ilmoitti hän. Sisään tuli noin 30-vuotias mies ja tervehti. Te olette ranskalainen ja nimeltä John Niinkö? kysyi Phileas Fogg häneltä. Nimeni on Jean, jos suvaitsette, Monsieur, vastasi tullut Jean, liikanimeltä paspartuu, sen olen saanut osoitteeksi luontaisesta näppäryydestäni, jolla osaan selvitä pulista ja pälkähästä. Rehellinen mies kyllä olen, Monsieur, mutta sanonpa suoraan, että olen ollut jo senkin seitsemässä ammatissa. Olen ollut kuljeksivana laulajana, olen ollut ratsastajana hevossirkuksessa, heitellyt kuperkeikkoja kuin leotard ja tanssinut nuoralla kuin blondin, sitten rupesin voimistelun opettajaksi, käyttääkseni lahjojani nousevan nuorison hyödyksi, ja sittenmin olin kersanttina Pariisin palokunnassa. Todistuksessani on monta merkillistä tulipaloa mainittuna. Mutta viisi vuotta sitten läksin Ranskasta ja mieleni, kun teki nauttia perhe-elämän suloja, niin rupesin kamaripalvelijaksi Englannissa. Olin juuri paikatta ja kuultuani Monsieur Phileas Foggin olevan tarkimman ja kunnollisimman herran yhdistetyssä kuningaskunnassa saan esittää itseni, Monsieur, toivoen saada elää rauhassa ja unhottaa kaiken, jopa tämän paspartuu nimenkin. Paspartuu se sopii, vastasi isäntä. Teitä on minulle suositettu. Tiedättehän ehtoni. Tiedän, Monsieur. Hyvä. Mitä kellonne on? Kello on 11 ja 22 minuuttia, vastasi paspartuu katsahtain suunnattoman suureen hopeakelloon, jonka oli vetänyt taskustaan. Kellonne jättää. Anteeksi Monsieur, mutta se on mahdotonta. Se jättää neljä minuuttia. Mutta vähät siitä. Virhe on pian korjattu siis tästä hetkestä saakka, kello 11 ja 29 minuuttia aamupäivällä tänään, keskiviikkona toinen päivä lokakuuta 1872, olen ottanut teidät palvelukseeni. Näin sanottuaan Phileas Fogg nousi, otti hatun vasempaan käteensä, pani sen koneenomaisesti päähänsä ja meni ulos, sanaakaan enää sanomatta. Paspartuu kuuli katuportin narahtavan kerran, hänen uusi isäntänsä meni ulos, toisen, Paspartuun edelläkävijä, James Forster, meni ulos. Paspartuu oli nyt yksinänsä talossa Saville Rovin varrella. Luku kaksi, Paspartuu huomaa pääseensä viimeinkin ihanteensa perille. Kunniani kautta, sanoi Paspartuu itsekseen, hieman nolona ensi aluksi olen minä Madame Tusseaudin luona nähnyt herrasväkeä yhtä vilkasta kuin uusi isäntänikin. Selitykseksi olkoon sanottu, että herrasväkeä Madame Tusseaudin luona ovat vahasta tehdyt ihmisen kuvat, joita Lontoossa paljon katsellaan ja joilta ei todellakaan puutu muu kuin puheenlahja. Moniaan silmänräpäyksen vain paspartuu oli puhunut Phileas Foggin kanssa, mutta jo siinäkin ajassa hän oli ennättänyt huolellisesti tarkastella uutta isäntäänsä. Tämä oli noin 40 vuotta vanha, jalot ja kauniit kasvot, kookas vartalo, vaaleat hiukset ja vaaleat poskiparrat, korkea otsa ilman rypyn alkujakaan ohimoilla, kalpeahkot kasvot, kauniit hampaat. Hänellä näkyi olevan suuressa määrässä sitä, jota fysionomistit sanovat levoksi toimessa, toisin sanoen yhteistä omituisuutta kaikille niille, jotka toimivat hiljaa ilman melua. Tyyni hän oli ja hidas, silmät olivat kirkkaat, silmäterä liikkumaton, sanalla sanoen hän oli täydellinen kuva noista kylmäverisistä englantilaisista, joita kohtaa kaikkialla yhdistetyssä kuningaskunnassa, ja joiden akatemialiseen vivahtavan ryhdin Angelika Kaufman niin peräti onnistuneesti on kuvannut. Nähdessäsi tuota kentlemannia hänen esiintymisensä eri vivahduksissa luulit kuin luulitkin hänen olevan kaikille osilleen täydessä tasapainossa, luulit tarkoin punnituksi olennoksi, joka kulki täsmällensä kuin Leroin tai Irnshaavin kronometri. Ja niinpä olikin, Phileas Fogg oli itse tarkkuus, ja se näkyi myös hänen kättensä ja jalkainsa ilmeestä, sillä ihmisissä, niin kuin eläimissäkin, osoittavat jäsenet selvään, mitä intohimoja heillä kullakin on. Phileas Fogg oli niitä matemaattisesti säännöllisiä ihmisiä, jotka, koskaan kiiruhtamatta ja aina valmiina, säästävät askeleitansa ja liikkeitänsä. Liikaa hän ei kulkenut askeltakaan ja astui aina lyhintä tietä. Ei hänen silmänsä milloinkaan eksynyt vilkaisemaan lakea. Ei hän tehnyt mitään liikaa kädenliikuntoa. Ei häntä koskaan nähnyt liikutettuna eikä pelästyneenä. Hän oli vähimmin hätäilevä mies maailmassa, mutta oikeaan aikaan hän kumminkin aina tuli. Yksinäänpä hän asuikin, niin sanoakseni, ulkopuolella kaikkia yhteiskunnallisia oloja. Hän tiesi, että maailmassa sattuu kosketuksia muiden kanssa, mutta koska tällainen kosketus synnyttää hidastusta, niin ei hän kehenkään koskenutkaan. Jean liikanimeltä paspartuu oli taas oikea Pariisin parisilainen. Viisi vuotta oli hän nyt ollut kamaripalvelijana Englannissa, löytämättä kumminkaan isäntää, johon olisi voinut oikein kiintyä. Paspartuu ei ollut noita frontineja ja maskarilleja, jotka, olkapäät koholla, nenä pystyssä, katse varma, ovat hassahtavia öykkäreitä. Ei, Paspartu oli kelpo poika, kasvot sievät, huulet mehevät, aina valmiina maistelemaan ja hyväilemään, lempeä olento, palveluksiin aina altis, pää tuommoinen hauska ja pyöreä, jota kernaasti näkee ystävänsä hartioilla. Hänellä oli siniset silmät, eloisa kasvojen väri, kuoppia poskissa, leveä rinta, ruja ruumis, siksi lihava, että hän saattoi nähdä omat poskitäänsä. Hän olikin väkevä kuin Herkules, keitettyään nuorena lihaksiansa voimisteluharjoituksilla. Hänen ruskeat hiuksensa olivat karkeanlaiset. Muinaisajan kuvanveistäjät osasivat 18 eri tavalla laitella Minervan tukkaa, mutta Paspartuulla oli ainoastaan yksi tapa, kolme nopeita kamman vetäisyä vain, ja hiukset olivat oikein kauniissa järjestyksessä vetikö tämän miehen kimmoava luonne yhtä Phileas Foggin luonteen kanssa, sitä ei varovaisinkaan olisi saattanut varmaan sanoa. Oliko Paspartu perin pohjin niin järjestystä rakastava mies kuin isäntä tahtoi? Sitä ei saattanut sanoa ennen kuin näki. Vietettyä nuoruudessansa kuljeksivaista elämää, niin kuin jo sanottiin, halusi hän nyt rauhaa. Kuultuaan puhuttavan englannin gentlemannien säännöllisyydestä ja sananparreksi tulleesta kylmäkiskoisuudesta tahtoi hän koettaa onneansa englannissa. Mutta tähän saakka ei onni ollut hänelle ollut oikein myötäinen. Hän ei ollut vielä saanut mielenperäistä paikkaa. Hän oli ollut jo kymmenessä talossa, mutta kaikissa niissä olivat isännät olleet kummallisia, huikentelevaisia olivat hakeneet seikkailuja ja mittaileet maita mantereita ja tuommoista ei paspartuu enää suvainut. Hänen viimeinen isäntänsä, nuori Lonsferryn lordi, parlamentin jäsen, vietti yönsä usein Heimarketin ostronikellareissa ja palasi kotiansa liiankin usein poliisipalvelijain hartioilla. Paspartuu haluten ennen kaikkea, että isäntänsä olisi kunnianarvoinen mies, uskalsi tehdä pari nöyrää muistutusta, mutta isäntä pani ne pahakseen, ja silloin oli miehellä matkapassi varma. Sillä välin sai hän kuulla, että Phileas Fogg, ESQ, oli palvelijan puutteessa, ja silloin hän hankki lähempiä tietoja tuosta kentlemannista. Semmoinen herra, jonka elämä oli niin säännöllistä, joka ei milloinkaan ollut yötä poissa kotoaan, joka ei koskaan matkustanut, joka ei koskaan ollut ulkona koko päivää, kas semmoinen herra oli oikein hänen mielensä mukainen. Hän tuli ja otettiin palvelukseen, niin kuin jo on kerrottu. Kello oli jo lyönyt puoli kaksitoista ja paspartuu oli nyt ypö yksinänsä tuossa talossa Saville Rovin varrella paikalla rupesi hän tarkastamaan taloa lähemmälti. Hän tutki sen visusti ullakosta aikain hamaan kellariin asti ja huomasi, että talo oli oikein miellyttävä, niin siisti, niin hyvin varustettu, kaikki puritaanisen ankarassa järjestyksessä ja niin mukava palvelijalle. Hänestä se näytti etanan kuorelta, joka kumminkin oli kaasulla valaistu ja lämmitetty, sillä hiilivetyt toimitti siellä sekä valaisijan että lämmittäjän virat. Paspartuu löysi helposti toisesta kerroksesta huoneen, joka oli häntä varten. Se näytti hänestä oikein hyvältä. Sähkökelloja ja puheputkia oli laitettu hänen huoneestansa ala ja ensimmäiseen kerrokseen. Kamiinilla oli kello, joka oli sähkölangalla yhdistyksissä Fileas Foggin makuukammion kellon kanssa, ja siten näytti kumpikin kello samaa sekuntia samassa silmänräpäyksessä. Tämähän vasta on oikein sopivaa, erittäin sopivaa, arvelipas partuu itsekseen. Huoneessaan huomasi hän niin ikään erään ilmoituksen kellon yläpuolella. Se oli päivän palveluksen ohjelma. Siihen oli merkittynä kaikki, mitä palvelijan milloinkin tuli tehdä, kello kahdeksasta aamulla, jolloin Phileas Fogg nousi makuulta, aina puoli kahteentoista asti, jolloin hän läksi murkinalle Reform reformklubiin, siinä oli määrättynä, teetä ja paadettua leipää kello 8.23, partavesi kello 9.37. Pään kampaaminen ja harjaaminen kello 9.40 ja niin edelleen sitten oli jälleen kello puoli 12 puoli yöhön saakka, jolloin isäntä pani maata, kaikki toimet ennakolta merkitty ja määrätty. Paspartuu ihastui tästä julistuksesta ja painoi sen eri kohtia myöten mieleensä. Isännän vaatevarasto oli erittäin hyvin varustettu ja järjestetty. Kullakin housuparilla, nutulla ja liivillä oli oma numeronsa, joka myös oli merkitty sekä koti- että ulkopukujen luetteloon, ja tässä oli tarkoin ilmoitettuna, mikä puku milloinkin, aina eri vuoden aikoja myöten, oli tuleva käytäntöön. Samanlainen ohjesääntö oli jalkineistakin. Sanalla sanoen, tämä talo Saville Rovin varrella, oltuaan epäjärjestyksen temppelinä kuuluisan Sheridanin aikana, oli nyt erittäin mukavasti laitettu ja sisustettu ja näytti vallan hauskalta. Ei ollut talossa kirjastoa, ei yhtään kirjaakaan. Niistäpä Mr. Phileas Foggille ei olisi hyötyä ollutkaan, sillä Reform Clubissa oli käytettävänä kaksikin kirjastoa, toisessa kaunokirjallisuutta, toisessa lainoppia ja politiikkaa. Makukammiossa oli kohtalaisen suuri kaappi, rakenteeltaan sellainen, ettei siihen pysty valkea eikä varkaat. Asetta ei ollut talossa minkäännäköistä, ei metsästystä eikä sotaa varten. Kaikki osoitti, että talossa vallitsivat mitä rauhallisimmat tavat. Tarkastettuaan talon kaikin puolin hieroi paspartuu tyytyväisenä käsiään, hän ojensi he oikein pitkäksi ja lausui iloisesti tämähän on niin kuin minua varten luotu. Kyllä me yhdessä toimeen tulemme, Mr. Fogg ja minä. Isäntä kotona kököttäjä ja semmoinen järjestyksen mies, sehän on oivaa. Oikea kone. No niin, hätäkös minun on palvella konetta. Luku kolme, keskustelu, joka saattaisi käydä Phileas Foggille kovin kalliiksi. Phileas Fogg oli lähtenyt talostansa Saville Rovin varrelta kello puoli 12 ja nostettuaan oikeaa jalkaansa 575 kertaa vasemman jalan eteen ja vasenta jalkaansa 576 kertaa oikean jalan eteen tuli Reform Klubiin, joka on mahtava rakennus Palmalin varrella ja on maksanut kokonaista kolme miljoonaa markkaa. Phileas Fogg astui suoraa päätä ruokasaliin. Sen yhdeksästä ikkunasta näki kauniiseen puutarhaan, jossa syksy oli jo puun lehdet pukenut kultaan. Hän istahti entiselle sijallensa tutun pöydän ääreen, joka katettuna oli häntä odottamassa. Hänen murkinansa oli voileipä, keitetty kalamehuisan redin kastikkeen kera, veripunainen roast beef champignonien kera, Putinkin raparperista ja karviaismarjoista, palanen sesterjuustoa ja kaiken tämän painikkeeksi muutama kupillinen sitä erinomaista teetä, jota oli tuotettu maahan nimenomaan reformklubia varten. Kello 12.47. keskipäivällä hän nousi pöydästä ja astui komeaan saliin, joka oli koristettu kaliskehyksisillä tauluilla. Siellä toi palvelija hänelle Times-lehden, joka ei vielä ollut leikattu, ja jonka työlässä avaamisessa ja taivuttamisessa Phileas Fogg osoitti suurta taitoa ja tottumusta. Sanotun lehden lukemista kesti puoli vaille neljään, sitten hän luki standardia päivälliseen asti. Päivälliseksi oli melkein samoja ruokia kuin murkinaksikin, lisänä oli nyt vain Royal British South. Kun kello oli 20 minuuttia vailla kuusi, astui hän jälleen isoon saliin ja rupesi lukemaan Morning Chroniclea. Puolen tunnin kuluttua tuli muutamia Reform Clubin jäseniä. Nämä istahtivat ison uunin eteen, jossa kivihiilet kirkkaasti paloivat. Vastatulleet olivat Phileas Foggin tavallisia pelikumppaneja, innokkaita vistin pelaajia niin kuin hänkin, insinööri Andrew Stewart, pankkiirit John Sullivan ja Samuel Fallentin, oluenpania Thomas Flanagan ja Englannin pankin johtaja Gauthier Ralph, kaikki rikkaita miehiä ja arvokkaita jäseniä tässäkin klubissa, joka jäsentensä joukossa näkee teollisuus- ja rahamaailman merkkimiehiä. No niin, Ralph, kysäisi Thomas Flanagan, millä kannalla varkausasia nykyjään on. Niin, vastasi Andrew Stuart, pankki saa pyyhkiä partaansa. Minäpä luulen, sanoi Gauthier Ralph, että me kyllä saamme varkaan kiinni. Taitavimpia poliisimiehiä on lähetetty kaikkiin Amerikan ja Euroopan tärkeimpiin sekä tuonti- että vientisatamiin, ja työlääksipä käy tuon herran päästä heidän kynsistänsä pujahtamaan. Onko varkaasta tarkkoja tuntomerkkejä? Kysyi Andrew Stuart. Aluksikin hän ei ole mikään varas, vastasi Gauthier Ralph yksivakaisesti. Kuinka? Eikö se ole varas, joka on siepanut 55 000 puntaa pankinseteleissä? Ei, vastasi Ralph. Siis ammattimies toki. Arveli John Sullivan. Morning Chronicle sanoo, että hän on kentlemanni. Tämän selityksen antoi Phileas Fogg, jonka pää kohosi sanomalehden takaa. Samalla Phileas Fogg tervehti pelitovereitaan, ja nämä vastasivat tervehdykseen. Seikka, josta puhuttiin ja josta kaikki yhdistetyn kuningaskunnan sanomalehdet innokkaasti keskustelivat, oli tapahtunut kolme päivää ennen, syyskuun 29. päivä. Setelitukku, joka sisälsi 55 000 puntaa, oli varastettu Englannin pankin ensimmäisen rahastonhoitajan virkapöydältä. Niille, jotka kummastelivat semmoisen tapauksen mahdollisuutta, selitti pankinjohtaja Gauthier Ralph, että samassa tuokiossa kuin varkaus tapahtui, oli rahastonhoitaja juuri kirjaan panemassa kolmen shillingin kuuden pensen summaa, ja eihän hänellä voinut silmiä olla kaikilla haaroin. Tässä on huomattava, mikä selittää yllämainitun tapauksen, että tuo ihmeellinen laitos, nimeltä Bank of England, näkyy pitävän peräti suurta huolta yleisön arvokkaisuudesta ei yhtään vartijaa, ei vahtimestaria, ei vanunkiverkkoa. Kultaa, hopeaa, seteleitä on esillä, melkeinpä tahtoisi sanoa, kenen saatavina hyvänsä. Ei näet saa vähintäkään epäillä kenenkään ohitse kulkevan rehellisyyttä. Muuan englantilaisten tapain tarkimpia tutkijoita kertoo tästä seuraavaa eräässä pankin huoneessa, jossa kertoja oli, Teki hänen mielensä lähemmältä katsella noin seitsemän tai kahdeksan naulan painoista kultakappaletta, joka oli rahastonhoitajan pulpetilla. Hän otti sen käteensä, katseli sitä ja antoi sen lähellä seisovalle, tämä taas viereiselleen, ja niin kulki kultakappale kädestä käteen aina salin päässä olevaan pimeään käytävään ja palasi vasta puolen tunnin kuluttua takaisin, eikä rahastonhoitaja sillä välin ollut yhtään kertaa nostanut edes silmiänsäkään työstänsä mutta toisin oli käynyt syyskuun 29. päivä. Setelitukku ei tullutkaan takaisin, ja kun komea kellolaitos Draving Officen yläpuolella oli lyönyt viisi, jolloin toimistot suljetaan, ei Englannin pankilla ollut muuta neuvoa kuin kirjoittaa 55 000 puntaa voiton ja tappion tilille. Sitten kuin varma tieto varkaudesta oli saatu, lähetettiin taitavimpia salapoliiseja suurimpiin satamiin, niin kuin Liverpooliin, Glasgowiin, Havreen, Suetsiin, Brindisiin, New Yorkiin ynnä muualle. Sille, joka saa varkaan kiinni, luvattiin 2000 puntaa ja sitä paitsi 5 prosenttia takaisin saatavasta summasta. Nämä poliisit saivat käskyn pitää tarkasti silmällä kaikkia matkustajia, sekä tulevia että lähteviä, kunnes heti kohta vireille pantu valmistava tutkinto oli saanut lähempiä seikkoja selville. Syytä oli, niin kuin Morning Chroniclekin sanoi, luulla, ettei varas kuulunut mihinkään englantilaiseen varkaiden seuraan. Mainittuna syyskuun 29. päivä oli huomattu pankissa herrasmies, hyvissä vaatteissa ja hieno käytökseltään. Hän oli useampia kertoja kulkenut siinä huoneessa, missä varkaus tapahtui. Valmistelevassa tutkinnossa saatiin hyvin tarkat ulkonaiset tuntomerkit miehestä, ja luettelo niistä lähetettiin kaikille yhdistetyn kuningaskunnan ja manteren salapoliiseille. Senpä vuoksi jotkut kunnon miehet niiden joukossa Gauthier Ralph luulivat kyllä syytä olevan toivoa, ettei varas suinkaan pääse pakoon. Tämä tapaus tietysti oli päivän keskustelujen aineena Lontoossa ja koko Englannissa keskusteltiin sinne ja tänne, oliko mukaa vai eikö ollut pääkaupungin poliisin mahdollista saada varas kiinni. Ihmekö siis, että Reform Clubin jäsenet myöskin juttelivat samasta asiasta, varsinkin, kun yksi pankin alijohtajista oli heidän seurassaan. Arvoisa Gautier Ralph ei ottanut epäilläkseen poliisin onnistumista, sillä hän toivoi luvatun palkinnon suuresti kiihottavan salapoliisien uutteruutta ja älyä mutta hänen virkaveljensä Andrew Stuart oli kokonaan toista mieltä. Herrat kävivät korttipöytään Stuart Flanagania ja Fallentin fogkia vastaan. Pelin aikana ei puhuttu mitään, mutta Robberien välissä keskusteltiin sitä kiivaammin. Minun mielestäni, sanoi Andrew Stuart, on pakenemisella enemmän mahdollisuutta kuin kiinni saamisella, sillä epäilemättä on varas konstinsa oppinut mies. Olkoon niin, vastasi Ralph, mutta ei ole maata, johon hän voisi paeta. Teijakas! Minnekä te sitten luulette hänen lähteneen? Mistä minä sen tiedän? Vastasi Andrew Stewart. Maailma on hyvin avara. Oli ennen, virkkoi Phileas Fogg puoli ääneen ja sitten, asettaen korttipakan Thomas Flanaganin eteen, lisäsi ääneen, nostakaa. Mitä tarkoitatte sanalla ennen? Onko maa käynyt pienemmäksi? Epäilemättä vastasi Gauthier Ralph. Minä olen samaa mieltä kuin Mr. Fogg. Maa on käynyt pienemmäksi, sillä sen ympäri voi kulkea nyt kymmenen kertaa pikemmin kuin sata vuotta sitten, ja sepä seikka se tässä tapauksessa juuri jouduttaakin varkaan takaa-ajoa. Ja jouduttaa varkaan karkaamistakin. Lyökää ulos, Mr. Stuart, virkkoi Phileas Fogg. Mutta heikkouskoinen Stuart ei antanut perään. Parttian jälkeen hän sanoi jälleen. Totta puhuen, herra Ralph, kovin hupainen on teidän todistuksenne maan pienenemisestä. Siis, koska nyt matkustukseen maailman ympäri menee ainoastaan kolme kuukautta. 80 päivää vain, virkkoi Phileas Fogg. Aivan niin, hyvät herrat, lisäsi John Sullivan, 80 päivää vain, siitä lukien kuin Great Indian Peninsula Railway saa rataosansa Rotalin ja Allahabadin välillä valmiiksi. Kas tässä Morning Chroniclen laskut. Lontoosta Montsenisin ja Brindisin kautta suetsiin rautatietä ja postilaivoissa seitsemän päivää. Suetsista bombeihin postilaivassa 13 päivää. Bombeista kalkuttaan rautatietä kolme päivää. Kalkuttasta Hongkongiin, Kiinassa, postilaivassa 13 päivää. Hongkongista Jokohamaan, Japanissa, postilaivassa kuusi päivää. Jokohamasta San Franciscoon postilaivassa 22 päivää. San Franciscosta New Yorkiin rautatietä seitsemän päivää. New Yorkista Lontooseen postilaivassa ja rautatietä yhdeksän päivää yhteensä 80 päivää. Aivan niin, 80 päivää huudahti Andrew Stewart ja löi epähuomiossa väärää maata, mutta siihen ei ole lukuun otettu pahoja ilmoja, vastatuulia, haaksirikkoja, junan suistumisia kiskoilta ja niin edelleen. Kaikki on otettu lukuun, vastasi Phileas Fogg, yhä jatkaen peliänsä, sillä nyt ei enää pelikään ollut keskustelulta rauhoitettu sekin että hindut ja indiaanit ottavat ratakiskot pois. Huudahti Andrew Stuart. Sekin että he pysäyttävät junan, ryöstävät matkustavaiset ja vievät heidän päänahkansa. Sekin on otettu lukuun, vastasi Phileas Fogg, joka lopetti pelin kahdella honörillä. Andrew Stuart, jonka vuoro nyt oli jakaa, kokosi kortit ja sanoi. Teoriassa olette kyllä oikeassa, Mr. Fogg, mutta käytännössä. Käytännössä samoin, Mr. Stuart. Sitähän olisi hauska nähdä. Mikäs estää? Lähtekäämme yhdessä matkalle. Herra varjelkoon. Huudahti Stuart. Mutta panisinpa vetoa 4000 puntaa, että sellainen matkustus moisilla ehdoilla on mahdoton. Päinvastoin hyvin mahdollinen, vastasi Mr. Fogg. Tehkää se sitten. Maanko ympäri 80 päivässä? Niin. Teen kyllä. Milloin? Heti. Mutta sanonpa ennakolta, että teen tuon matkan teidän maksullanne. Tuo nyt on pelkkää hulluutta. Sanoi Andrew tuet alkaen jo tusinakastua pelikumppaninsa itsepintaisuuteen. Kas niin, peli jatkuu vaan. Jakakaa uudestaan sitten, sanoi Phileas Fogg, te annoitte väärin. Andrew Stuart otti kortit vapiseviin käsiinsä, mutta äkkiä hän laski ne takaisin pöydälle. Olkoon menneeksi, Mr. Fogg, sanoi hän, minä panen vetoa neljä tuhatta puntaa. Mitä joutavia, virkkoi Fallentin hänelle, leikkiä hän tämä vain on. Kun kerran sanon lyöväni vetoa, vastasi Andrew Stuart, niin silloin en laske leikkiä. Minä suostun, sanoi Mr. Fogg ja lisäsi sitten kääntyen muihin, baring Bradhersilla on talletettuna minun rahojani 20 000 puntaa. Ne uskallan kernaasti. 20 000 puntaa. Huudahti John Sullivan. 20 000 puntaa, jotka saattaisi sitten menettää jonkun arvaamattoman esteen kautta. Arvaamattomia esteitä ei ole olemassa, vakuutti Phileas Fogg kuivasti. Mutta Mr. Fogg nämä 80 päivää ovat vähin mahdollinen aika. Vähin mahdollinen aika, hyvin käytettynä muuta ei ole tarvis. Mutta sitten hän pitäisi oikein matemaattisesti hyppiä rautateiltä höyrylaivoille ja höyrylaivoilta rautateille. Minä hypin matemaattisesti. Te laskette leikkiä. Kunnon englantilainen ei laske leikkiä niin totisessa asiassa kuin veto on, vastasi Phileas Fogg. Minä lyön 20 000 puntaa vetoa ketä vastaan hyvänsä, että matkalla maailman ympäri en viivy muuta kuin 80 päivää, eli 1920 tuntia, eli 115 200 minuuttia. Suostutteko? Suostumme, vastasivat herrat Stuart, Fallentin, Sullivan, Flanagan ja Ralph, sovittuaan keskenään. Hyvä, sanoi Fog. Juna lähtee Doveriin tänään kello 8.45. Minä lähden siinä. Tänä iltanako jo? Kysyi Stuart. Tänä iltana, vastasi Fog. Siis jatkoi hän silmäilen taskukalenteriin, koska meillä tänään on keskiviikko lokakuun toinen päivä, niin palaan Lontooseen, juuri tähän samaan Reform Clubin saliin, lauantaina 21. päivä joulukuuta kello 8.45 illalla, ellen, niin ovat Parin Brothersille tallettamani 20 000 puntaa teidän omanne lain ja oikeuden mukaan. Tässä sekki sille summalle. Vedosta tehtiin pöytäkirja, jonka allekirjoittivat nuo kuusi vedon lyönyttä. Phileas Fogg oli koko ajan pysynyt tyynenä. Hän ei suinkaan ollut lyönyt vetoa voiton vuoksi, ymmärtäen kyllä, että häneltä semmoinen summa, puolet hänen omaisuuttansa, kuluukin tämän pulmallisen, miltei mahdottoman tehtävän täyttämisessä. Vetokumppanit näyttivät olevan rauhattomia, ei panoksensa menettämisen tähden, vaan siitä syystä, että heillä oli hieman oman vaivoja taistellessaan moisilla ehdoilla. Kello löi seitsemäs. Ehdoteltiin pelin keskeyttämistä, jotta herra Fogg ennättäisi valmistua matkalle. Minä olen aina valmis, vastasi tuo alituisesti rauhallinen herrasmies jakaessaan kortteja. Ruutua, herrat. Lyökää ulos, Mr. Stuart. Luku neljä, Phileas Fogg hämmästyttää palvelijansa paspartuun. Kello 7.25 sanoi Phileas Fogg jäähyväiset kunnioitettaville pelikumppaneilleen, voitettuaan Vistissä noin 20 kuineata, ja läksi klubista. Kello 7.50 hän astui taloonsa. Paspartuu, joka jo tarkoin osasi ohjelmansa, kummastui suuresti nähdessään isäntänsä tulevan kotiin näin tavattomaan aikaan. Sen mukaan kuin paspartuu oli selkoa saanut, ei isäntä koskaan tullut kotiin ennen kuin ummelleen kello 12 yöllä. Phileas Fogg meni heti huoneeseensa ja kutsui. Paspartuu. Tämä ei vastannut arvellen, ettei isäntä suinkaan kutsumisellaan häntä tarkoittanut, eihän nyt ollut se aikakaan. Paspartuu huudahti Mr. Fogg liiaksi korottamatta ääntänsä. Paspartuu astui sisään. Olen kutsunut kahdesti, virkkoi Mr. Fogg. Kello ei ole kahtatoista vielä, vastasi Paspartuu, kello kourassaan. Ei olekaan, sanoi isäntä, enkä teitä torukaan. Me lähdemme kymmenen minuutin kuluttua määränpäänä Dover ja Kalais. Ranskalaisen pyöreillä kasvoilla elehti jonkinlainen irve. Hän oli kaiketi kuullut väärin. Monsieur aikoo lähteä kysyi hän. Aion, me lähdemme matkustamaan maailman ympäri. Paspartuun silmät lensivät selälleen, kulmakarvat vetäytyivät ylös, kädet hörvahtivat alas, ruumis kutistui, ja kaikki osoitti niin suurta hämmästystä, ettei se enää ollut kovin kaukana typeryydestä. Maan ympäri mutisi hän. Niin, 80 päivässä, vastasi Mr. Fogg. Emme saa kadottaa silmänräpäystäkään. Entäs matkakapineet? Pysäisi paspartuu, käännellen päätään oikealle ja vasemmalle. Ei mitään matkakapineita. Ei muuta kuin pieni käsilaukku, siihen kaksi paitaa ja kolme paria sukkia. Teidän varallenne samoin. Matkalla ostetaan mitä tarvitaan. Ottakaa sadetakki ja villapeite. Katsokaa, että teillä on hyvät jalkineet, vaikka tosin hyvin vähän me tulemme astuneeksi jalkaisin, tuskin ollenkaan. Joutukaa. Paspartu yritti vastata, mutta ei voinut. Hän meni huoneeseensa, heittäytyi tuolille ja huudahti, niin kuin hänen kotimaassaan usein tehdään. Mutta kyllä tämä on kovaa. Ja minä, kun toivoin saada olla rauhassa. Koneellisesti hän laittoi matkalaukun reilaan. Maanko ympäri 80 päivässä? Olikohan isäntä ihan hullu? Ei maar. Leikkiäkö tämä sitten on? Mennään muka Doveriin, mennään vaan. Sieltä kalais vaikka sinnekin. Tämähän ei suinkaan ollut kunnon paspartuulle vastenmielistä, hänelle, joka ei viiteen vuoteen ollut nähnyt isänsä maata. Kenties mennään hamaan pariisiin asti. Sepä vasta olisikin erinomaisen hupaista, nähdä jälleen tuo iso pääkaupunki. Mutta siellä kai isännän matkainto lauhtuukin. Epäilemättä, mutta ihmeellistä kumminkin on, että hän niinkin pitkille matkoille lähtee, tuo rauhallinen herra Fob. Kello kahdeksan oli paspartuu laittanut valmiiksi laukun, jossa olivat hänen ja isännän matkatarpeet. Yhä vielä levottomana hän läksi kammiostansa ja lukittuaan huolellisesti ovensa astui Mr. Foggin luo. Mr. Fogg oli valmis. Hänellä oli mukanaan Bradshawin matkaopas Continental Railways Team Transit and General Kuide, joka oli selittävä hänelle kaikki, mitä matkalla oli tarpeellista tietää. Hän otti laukun paspartuun kädestä, avasi sen ja pani siihen paksun tukun noita kauniita pankinseteleitä, jotka käyvät kaikissa maissa. Ettehän unohtanut mitään? kysäisi hän. En mitään, Monsieur. Sadetakki ja peite. Tässä. Hyvä. Ottakaa tämä laukku. Mr. Fogg jätti laukun paspartuulle ja pitäkää huoli siitä, siinä on 20 000 puntaa. Paspartu oli vähällä pudottaa laukun, ikään kuin nuo 20 000 puntaa olisivat olleet raskaissa kultarahoissa. Isäntä ja palvelija astuivat ulos ja kiesivät lukon kahdesti kiinni. Savillerovin päässä he nousivat vaunuihin ja saapuivat pian Tsaarin Crossin asemalle, josta alkaa yksi Southcastern radan haaroja. Kello 8.20 pysähtyivät vaunut asemahuoneen eteen. Paspartu hyppäsi maahan, isäntä seurasi häntä ja maksoi ajurin. Samassa läheni häntä kerjeläisvaimo, lapsi sylissä, paljain likaisin jaloin, päässä viheliäinen hatunretvana, jossa vielä oli höyhen jäljellä ja pyysi Mr. Foggilta almua. Mr. Fogg otti taskustansa taanoin voittamansa 20 kuineata ja antoi ne kerjeläiselle. Tuos on, vaimo Parka, mieleni on hyvä, että kohtasin teidät. Näin sanottuaan hän meni. Paspartuu tunsi vesikarpalon silmässään. Isäntä oli astunut ensimmäisen askeleen hänen sydämmeensä. Mr. Fogg meni palvelijansa kanssa suureen odotussaliin. Siellä hän käski Paspartuun ostaa kaksi ensimmäisen luokan lippua Pariisiin. Käännyttyään ympäri huomasi Fogg taanoiset viisi vetokumppaniansa Reform -klubista. Minä lähden, hyvät herrat. Tulivirastojen kirjoitukset passissani todistavat teille matkani, kun palajan. Mitä joutavia, Mr. Fogg, vastasi herra Gauthier Ralph kohteliaasti, me luotamme täydellisesti kunniaanne, niin kuin Kentlemanin kunniaan. Sitä parempi, sanoi Mr. Fogg. Ettehän unohda, että teidän tulee olla täällä jälleen, huomautti Andrew Stewart. 80 päivän perästä lisäsi Mr. Fogg lauantaina 21. päivä joulukuuta 1872 kello 8.45 illalla. Näkemiin asti, hyvät herrat. Kello 8.40 istuivat Phileas Fogg ja hänen palvelijansa samaan rautatievaunuun. Kello 8.45 kuului veturin vihellys, ja juna läksi liikkeelle. Yö öö oli pilkkopimeä ja hienoa sadetta vihmoi taivaasta. Phileas Fogg kyyristyi vaunun nurkkaan eikä puhunut sanaakaan. Paspartuu yhä vielä hämillänsä, likisti vaistomaisesti laukkua rintaansa vasten. Tuskin oli juna kulkenut Sydenhamin palatsin ohi, niin pääsi Paspartuulta epätoivon huuto. Mikä nyt? kysäisi Mr. Fogg. Niin näetteks kiireissäni, hädissäni, minä unohdin. Minkä? Kaasun palamaan kamariini. Ei tee mitään, poikani, sanoi Mr. Fogg kylmästi, se palaa teidän kustannuksellanne. Luku 5. Uusia arvopapereita Lontoon rahamarkkinoilla. Phileas Fogg ei osannut Lontoosta lähtiessään aavistaakaan, millaisen melun hänen matkansa oli herättävä. Tietovedosta levisi ensin reform ja sai aikaan koko hälyn tämän arvoisan seuran jäsenten keskuudessa. Klubista siirtyi tietosanomalehtiin reporterien kautta ja sanomalehtien kautta Lontoon yleisöön ja koko yhdistettyyn kuningaskuntaan. Tästä matkasta maailman ympäri siitäkös nyt kirjoiteltiin, keskusteltiin, väiteltiin yhtä innokkaasti ja yhtä suurella harrastuksella kuin jostakin uudesta Alabama-asiasta. Toiset kävivät Fileas Foggin puolelle, toiset, ja näitä oli melkoinen enemmistö, olivat häntä vastaan. Matka maailman ympäri niin vähässä ajassa nykyisillä kulkuneuvoilla, sehän oli mahdollista ainoastaan paperilla, itse teossa sitä vastoin sulaa hulluutta. Times Standard, Evening Star, Morning Chronicle ja parikymmentä muuta suurta sanomalehteä olivat Mr. Foggia vastaan. Daily Telegraph yksinään puolusti häntä jossakin määrin. Phileas Foggia pidettiin löylyn lyömänä, hupsuna miehenä, ja hänen toverinsa Reform saivat kuulla moitteita siitä, että olivat lyöneet mokoman vedon, joka selvään osoitti Foggin ymmärryksen olevan kaikkea muuta kuin oikeassa reilassa. Sanomalehdissä luettiin kiihkeitä, mutta loogillisia kirjoituksia tästä asiasta. Englannissa, niin kuin tunnettu on, harrastetaan suuresti kaikkea, mikä maantietoa koskee eikä ollut ainoataan sanomalehden lukijaa, oli hän mitä säätyä hyvänsä, joka ei olisi ahmimalla ahminut Phileas Foggin asialle pyhitettyjä palstoja. Ensimmäisenä päivinä oli hänen puolellansa muutamia huimapäitä, etenkin naisia, sitten kuin kuvalehti Illustrated London News oli julaissut hänen muotokuvansa valokuvan mukaan, joka löytyi Reform Clubin arkistossa. Muutamat kentlemanit uskalsivat sanoa, no miksei, miksei. Onhan kuultu kummempaakin. Nuo olivat parasta päästä Daily Telegraphin lukijoita. Mutta pianpa rupesi tämänkin lehden vakaumus horjumaan. Lokakuun seitsemäs päivä luettiin kuninkaallisen maantieteellisen seuran bulletinissa pitkä kirjoitus, joka tutki asiata kaikilta puolin ja todisti selvää selvemmäksi, että puheena oleva yritys oli sulaa hulluutta. Ja nyt olivat kaikki foggia vastaan. Ihmiset laittoivat esteitä hänen tiellensä, luonto samoin. Yrityksen onnistumista varten pitäisi rautateiden ja höyrylaivain tulo- ja lähtöaikain ihan täsmälleen liittyä toisiinsa, mutta sellaista yhtäjaksoisuutta ei ole eikä voikaan olla olemassa. Euroopassa lyhempiä matkoja kuljettaessa saattaa kyllä olla varma junain täsmällisyydestä, mutta kun niiltä menee kokonaista kolme päivää Indian ja seitsemän päivää Yhdysvaltain läpi kulkemiseen, saattaako järkevä ihminen niiden tarkkuudelle perustaa tällaista yritystä? Entä sitten tapaturmat, yhteentörmäykset, rajuilmat, lumituiskut, eikös tämä kaikki ollut Phileas Foggia vastaan? Ja eikös merellä talviseen aikaan vastatuulet, sumut saata matkaa viivyttää? Ei ollut lainkaan tavatonta, että pareimmaatkin höyrylaivat Atlantilla viipyvät pari-kolme päivää määrän yli. Yksi ainoa, yksi ainoa viivähdys tekisi koko yrityksen tyhjäksi. Jos Phileas Fogg myöhästyy edes moniankaan tunnin postilaivalta, niin hänen täytyy odottaa seuraavata laivaa, ja hanke on siten rauennut kuin tuhka tuuleen. Tämä kirjoitus nosti suuren melun. Nelkein kaikki maan sanomalehdet painattivat sen, ja Phileas Foggin osakkeiden kurssi laski arveluttavasti. Ensimmäisinä päivinä matkustajamme lähdön jälkeen tehtiin Lontoossa varsinaisia kauppa-asioita hänen yrityksensä pohjalle. Englannin vedonlyöjät ovat tunnetut, he ovat älykkäämpiä ja suuremmassa kunniassa pidettyjä kuin pelaajat. Vedonlyönti on englantilaisen luonteen mukaista. Ja vetoja löivätkin Phileas Foggin puolesta tai häntä vastaan eivät ainoastaan Reform Clubin jäsenet, vaan ennen pitkää suurikin yleisö. Phileas Fogg kirjoitettiin niin kuin mikä kilpahevonen kilpakirjaan. Hänestä tuli myös arvopaperi, joka paikalla sai oman numeronsa Lontoon pörssissä. Phileas Foggia kyseltiin ja tarjoiltiin premioilla tai ilman, ja suunnattomia asioita solmittiin. Mutta viisi päivää hänen lähtönsä jälkeen, sitten kuin mainittu kirjoitus oli ollut bulletinissa, tarjoukset alkoivat lisääntyä. Phileas Fogg laski arvossa. Jo tarjottiin niitä tukuttain. Ensi alussa ei ostettu kuin viisi, sitten kymmenen kerrassaan, nyt meni kaksin ja viisinkymmenin, jopa satakin yhdessä mytyssä. Yksi ainoa puolustaja oli hänellä enää, nimittäin vanha, luuvaloa sairastava lordi Albermale. Tämä kunnioitettava gentlemanni, joka ei päässyt liikahtamaan nojatuolistansa, olisi kernaasti antanut omaisuutensa, jos olisi voinut tehdä matkan maailman ympäri, vaikka siihen olisi mennyt kymmenenkin vuotta. Hän löi 5000 puntaa vetoa Phileas Foggin eduksi. Ja kun hänelle todistettiin, kuinka järjetöntä ja hyödytöntäkin Foggin hanke oli, vastasi hän vain, jos se käy päinsä, niin on hyvä, että englantilainen sen ensimmäisenä on tehnyt. Phileas Foggilta, niin kuin sanottiin, väheni puolustajain luku vähenemistään. Kaikki ihmiset olivat häntä vastaan eivätkä syyttäkään. Ei enää lyöty 150kään yhtä vastaan, mutta seitsemän päivän kuluttua sattui tapaus, joka vaikutti, ettei kukaan olisi uskaltanut lyödä vähintäkään vetoa. Sinä päivänä kello yhdeksän illalla oli näet poliisilaitoksen ylipäällikkö saanut seuraavan sähkösanoman. Suets. Lontoo. Rovan poliisitirehtööri, päävirasto, Scotland Yard. Minä seuraan pankkivarasta Phileas Fokkia. Lähettäkää viipymättä vangitsemiskäsky Bombeihin, Itä-Indiaan. Fix salapoliisi. Tämä sähkösanoma vaikutti silmänräpäyksessä. Kunniallisen gentlemannin sijaan astui pankkivaras. Hänen valokuvansa Reform-klubissa tarkastettiin tyysten tarkoin. Varkaan tuntomerkit sopivat siihen. Sitten muistettiin, kuinka Phileas Foggin elämä aina oli ollut yksinäistä salaperäistä. Kun sitten otettiin lukuun hänen äkkinäinen lähtönsä, niin selvää hän muka oli, että hän luulotellen ihmisille matkaa maailman ympäri ja mieletöntä vetoa sillä tavoin vain koetti päästä englannin poliisimiesten käsistä. Luku kuusi, poliisimies Fix on hyvin maltiton. Mitenkä tällainen sähkösanoma tuli lennätetyksi, se selviää seuraavista asianhaaroista. Keskiviikkona 9. päivä lokakuuta odoteltiin kello 11 aikana aamupäivällä Suetsissa postihöyrylaiva Mongoliaa, joka on Peninsular and Oriental Company nimisen yhtiön oma 2800 tonnin vetoinen ja koneessa 500 nimellistä hevosvoimaa. Mongolia teki säännöllisiä kulkuja brindisistä bombeihin Suetsin kanavan kautta. Se oli yhtiön upeimpia höyrylaivoja, sen määrätty nopeus oli 10 peninkulmaa tunnissa Brindisin ja Suetsin välillä sekä 9,53 penink. Suetsin ja Bombein välillä, mutta aina se oli kurkenut paljon pikemmin. Laiturilla oli odottelemassa suuri joukko maanasukkaita ja ulkomaalaisia. Väkeä kiehuu viljelti tässä kaupungissa, joka nykyisin vielä on pieni kauppala, mutta jolle lessepsin, kanavan rakentajan, mahtava työ on taanut kauniin tulevaisuuden. Muiden muassa käveli laiturilla kaksi miestä edestakaisin. Toinen heistä oli yhdistetyn kuningaskunnan konsuliasiamies Suetsissa, joka vastoin brittiläisen hallituksen harmillisia aavistuksia ja insinööri Stephensonin kamalia ennustuksia, näkee joka päivä englantilaisten laivain kulkevan tämän kanavan kautta ja siten pääsevän Englannista Indiaan puolta vähemmässä ajassa kuin ennen hyvän toivon niemen ympäri. Toinen oli pieni, laiha mies, hyvin ymmärtäväisen näköinen, luja vartaloltaan. Pitkäin silmäripsien alta loisti kaksi vilkasta silmää, joiden välkkynnän hän sammutti tahtonsa mukaan. Hän osoitti levottomuutta kävellessään edestakaisin lakkaamatta. Tämä mies nimeltä Fix oli niitä englantilaisia salapoliiseja, joita oli lähetetty useihin satamiin sen jälkeen kuin varkaus oli tapahtunut Englannin pankissa. Tämän fiksin oli määrä pitää tarkasti silmällä kaikkia, jotka kulkevat suetsin kanavan kautta, ja jos joku niistä näyttäisi epäluulonalaiselta, tulisi fiksin seurata häntä lakkaamatta, kunnes saisi vangitsemiskäskyn. Juuri kaksi päivää sitten oli Fix saanut poliisipäälliköltä varkaaksi arvelun miehen tunnusmerkit, saman hyvin puetun miehen, joka oli nähty pankin kassahuoneissa. Salapoliisi, jota luvattu palkinto näköjään suuresti kiihotti, odotteli hyvin ymmärrettävällä maltittomuudella mongolian tuloa. Sanoitte siis, herra konsuli, kysyi hän jo kymmenettä kertaa, ettei höyrylaiva enää saata kauan viipyä. Niin kyllä, herra Fix. Se huomattiin tänä aamuna Port Saidista, ja jäljellä olevat 160 kilometriä kanavaa myöten eivät ole mitään semmoselle kulkijalle. Sanon vieläkin, että Mongolia aina on saanut ne 25 puntaa, jotka hallitus maksaa jokaiselta vuorokaudelta, minkä se tulee perille ennen määrättyä aikaa. Tuleeko tämä postilaiva suoraan Brindisistä? Kysyi Fix. Tulee Brindisistä, josta se otettuaan mukaansa Indiaan menevän postin, läksi lauantaina kello viisi illalla. Malttakaa vain vähän, kyllä se pian on täällä, mutta enpä saata ymmärtää, Kuinka te niiden tuntomerkkien mukaan, jotka saitte Lontoosta, voitte tuntea miehen, vaikka hän tulisikin Mongoliassa? Hyvä herra, vastasi Fix, semmoiset saa niin sanoakseni haistamalla ilmi paremmin kuin tuntemalla. Hyvä määrä vainua on tarpeen, vainu on eri aisti, johon kuulo, näkö ja haisti ovat yhdistetyt. Olen minä elämässäni ottanut kiinni jo senkin seitsemän sellaista herrasmiestä, ja jos tämä varas vain on tässä laivassa, niin takaan, ettei hän pääse käsistäni pujahtamaan. Sitä minäkin toivoisin, herra Fix, sillä summa on suuri. Suuren arvoinen varkaus, vastasi poliisimies innostuen, 50 000 puntaa. Moisia ei löydä joka päivä. Varkaista alkaa vähitellen tulla nahjuksia. Sheppardin jälkeläiset ovat sukupuuttoon joutumaisillaan. Nyt antavat varkaat itsensä kiinni muutaman shillingin tähden. Herra Fix, sanoi konsuli, te puhutte semmosella tavalla, että hartaasti toivotan teille onnistumista, mutta pelkään sen käyvän kovin vaikeaksi asian ollessa nykyisellä kannalla. Tiedättehän, että näiden tuntomerkkien mukaan varas on ulkonäytään rehellinen mies kiireestä kantapäähän asti. Herra konsuli vastasi poliisi opettavaisella äänellä, suuret varkaat ovat ulkonäöltään aina rehellistä väkeä. Ymmärrättehän, että niillä, joilla on luonnosta roiston naama, ei ole muuta keinoa kuin yksi ainoa, nimittäin pysyä rehellisinä, muuten heidät otettaisiin kiinni. Rehellisiä kasvoja juuri niitä pitää ennen kaikkia tarkastaa. Ja se on tosin vaikeata työtä, sen myönnän, se ei ole enää pelkkää ammattia, se on taitoa. Herra Fix oli nähtävästi vähän itse rakas, eikä niin varsin vähänkään. Laiturilla oli sillä välin liike käynyt vilkkaammaksi. Merimiehiä jos jostakin maailman nurkasta, kauppamiehiä, välittäjiä, lastinpurkajia, fellaheja, maalaisia kokoontui sinne yhä enemmän. Höyrylaiva oli nähtävästi tulossa. Ilma oli kaunis, mutta itäinen tuuli teki sen viileäksi. Muutamia minareetteja kohoili kaupungissa kimoolellen auringon valjuissa säteissä. Etelää kohti pisti 2000 metriä pitkä satamasulku ulos Suetsin reitille. Punaisen meren pinnalla souteli kalaveneitä ja ranta-aluksia, joista muutamilla vielä oli vanhanaikuinen, Komea Kaleerin muoto. Fix käveli edestakaisin väkijoukossa tarkastellen tapansa mukaan kaikkia ohikulkevia terävällä, pikaisella katseella. Kello oli nyt puoli yksitoista. Mutta eikö se nyt jo tule? Virkkoi hän kuulessaan sataman kellon lyövän. Ei suinkaan se enää kaukana ole, vastasi konsuli. Kuinka kauan se viipyy Suetsissa? Kysyi Fix. Neljä tuntia ottaakseen hiiliä. Suetsista Adeniin, Punaisen meren eteläpäähän, on 1310 peninkulmaa, ja semmosella matkalla kyllä hiiliä tarvitaan. Meneekö se Suetsista suoraan bombeihin? Suoraan, ottamatta tahi purkamatta lastia missään. No niin, arveli Fix, jos varas on valinnut tämän tien ja tulee laivassa, niin kaiketi hän nousee maihin Suetsissa ja pujahtaa täältä Hollannin tahi Ranskan aasialaisiin alusmaihin. Indiassa hän ei olisi turvassa, sillä sehän on Englannin aluetta. Niin, jos hän vain ei ole hyvin uskalias mies, vastasi konsuli. Englantilainen pahantekijä on aina paremmassa piilossa Lontoossa kuin ulkomailla. Sanottuaan nämä sanat, jotka antoivat poliisimiehelle paljon miettimisen aihetta, konsuli meni lähellä olevaan konttoriinsa. Fix jäi yksikseen. Ankara maltittomuus kiihotti hänen hermojansa samalla kuin omituinen aavistus hänelle sanoi varkaan olevan Mongoliassa. Ja tosiaankin, jos tuo hirtehinen oli lähtenyt Englannista päästäkseen uuteen maailmaan, niin lienee hän sittenkin valinnut tien Indian kautta, sillä tämä tie oli vähemmin vartioitu kuin Atlantin poikki kulkeva tie. Fix ei saanut kauan olla mietteissänsä, sillä kovat vihellykset ilmoittivat äkkiä höyrylaivan tuloon. Kantajain ja fellahien lauma hyökkäsi laiturille semmosella metelillä, että oikein sääli tuli muiden ihmisten jäseniä ja vaatteita. Kymmenkunta kanootteja läksi rannasta Mongoliaa vastaan. Pian näkyikin Mongolian suunnaton runko kanavan suulla ja kellon lyödessä 11 pysähtyi laiva reitille päästäen höyrynsä ulos huumaavalla pauhinalla. Matkustajia oli sangen paljon. Muutamat jäivät laivan kannelle katselemaan kaunista näkyä, useimmat soudattivat itsensä kanoteissa maihin. Fix silmäili tarkasti jokaista tulijaa. Hänen tuossa toimessa ollessaan astui eräs matkustaja, hänen luokseen sysättyään ensin tukevalla kädellä syrjään fellahit, jotka meluten ja rähisten tarjosivat hänelle palveluksiansa, ja kysyi kohteliaasti, missä Englannin konsulivirasto täällä oli. Samassa otti matkustaja esiin passin, jonka hän epäilemättä tahtoi saada todistetuksi konsulivirastossa. Vaistomaisesti otti fix passin käteensä ja muutamalla silmäyksellä oli hän lukenut passiin kirjoitetut tuntomerkit. Hän säpsähti. Paperi vapisi hänen käsissään, passissa olevat tuntomerkit olivat ne samat kuin mitkä hän oli saanut Lontoosta. Onko tämä passi teidän? Kysäisi hän matkustajalta. Ei, se on isäntäni passi. Missä isäntänne on? Laivassa. Mutta, sanoi Fix, hänen täytyy itsensä mennä konsulin luo, jos tahtoo todistusta passilleen. Onko se välttämätöntä? On kyllä. Missä konsulivirasto on? Tuolla torin kulmassa vastasi Fix viitaten parin sadan askeleen päässä olevaan taloon. Pitää sitten mennä sanomaan isännälle, kuinka asianlaita on, vaikkei hän ollenkaan rakasta puuhia. Matkustaja kumarsi fiksille ja meni takaisin laivalle. Luku seitsemän. Vieläkin todistuspassin tarpeettomuudesta poliisin ammatissa. Poliisimies meni kiireesti konsulin konttoriin. Hartaasta pyynnöstänsä hän pääsi heti konsulin luokse. Herra konsuli, sanoi hän pitkittä puheitta, minä olen jotenkin varma, että varas on mongoliassa. Ja Fix kertoi äskeisen kohtauksensa palvelijan kanssa. Hyvä on, herra Fix, sanoi konsuli, eipä olisi hullumpaa nähdä tuota roistoa. Mutta ehkä ei hän tulekaan luokseni. Varas ei mielellään jätä jälkiä peräänsä, ja passin todistus ei olekaan välttämätöntä. Herra konsuli vastasi Fix, jos hän on uskalias mies, niin kuin luultavasti onkin, niin hän tulee kyllä. Todistuttamaan passiansa, niinkö? Niin kyllä. Passista ei ole muuta kuin haittaa kunnialliselle ihmiselle ja apua roistojen pakenemiselle. Olen varma siitä, että passi on oikeassa kunnossa, mutta ettehän suinkaan todista sitä. Miksen? Jos se on oikeassa kunnossa. Niin ei minulla ole oikeutta olla merkitsemättä siihen näytetty. Mutta, herra konsuli, minun täytyy pidättää mies täällä niin kauan, kunnes saan Lontoosta vangitsemiskäskyn. Se on teidän oma asianne, herra Fix. Minä puolestani en voi. Konsuli ei ennättänyt sanoa ajatustansa loppuun, sillä kolkutus kuului ovelta ja vahtimestari saattoi sisään kaksi muukalaista. Toinen heistä oli äskeinen palvelija, jota Fix oli puhutellut. Palvelija. Edellinen antoi esiin passinsa ja parilla sanalla pyysi konsulia hyväntahtoisesti todistamaan sen. Konsuli luki passin hyvin tarkasti. Sillä välin Fix katseli tai oikeammin nieli katselansa muukalaista. Konsuli oli lukenut passin. Tekö olette Phileas Fogg, Eskuire? kysyi hän. Minä? Ja tämä toinen on teidän palvelijanne. Niin ranskalainen nimeltä paspartuu. Lontoosta tulette? Lontoosta? Ja minne matka? Vombeihin? Hyvä. Tiedättehän, ettei passin todistuttamisesta ole teille mitään hyötyä ja ettemme sitä vaadikaan. Tiedän, vastasi Phileas Fogg, mutta minä tahtoisin suotsissa käyntini todistetuksi teidän kirjoituksellanne. Olkoon niin. Konsuli kirjoitti, näytetty siellä ja siellä silloin ja silloin, pani nimensä siihen ja painoi vielä virkasinetin sen alle. Herra Fogg luki, mitä oli kirjoitettu, kumarsi kylmästi ja meni palvelijansa kanssa pois. No? Kysäisi poliisimies konsulilta. Niin. Hän näyttää aivan kunnialliselta mieheltä. Näyttäköön vaan, vastasi Fix, siitä vähät, mutta eikö teidänkin mielestänne, herra konsuli, tuo hidas Kentlemanni ole aivan täsmällensä sen varkaan näköinen, jonka tuntomerkit olen saanut Lontoosta? Totta kyllä, mutta tiedättehän, että kaikki tuntomerkit. Kyllä minä asiasta selvän saan, arveli Fix, palvelija näyttää vähemmin tuppisuulta kuin isäntä, ja sitä paitsi hän on ranskalainen eikä siis malta olla puhumatta. Näkemiin asti, herra konsuli. Fix meni ulos ja rupesi haiskelemaan paspartuuta. Mr. Fogg oli konsulin konttorista lähdettyään kääntynyt laiturille päin. Siinä hän antoi muutamia käskyjä palvelijallensa, astui sitten kanottiin, Palasi Mongolialle ja meni hyttiinsä. Hän otti esille muistikirjansa, johon oli kirjoitettu seuraavaa. Lähtö Lontoosta keskiviikkona lokakuun toinen päivä kello 8.45 illalla. Tulo Pariisiin torstaina lokakuun kolmas päivä kello 7.20 aamulla. Lähtö Pariisista torstaina kello 8.40 aamulla. Tulo Montsenisin kautta Turiniin perjantaina lokakuun neljäs päivä kello 6.35 aamulla. Lähtö Turinista perjantaina kello 7.20 aamulla. Tulo Brindisiin lauantaina lokakuun 5. päivä kello 4. iltapäivällä. Mongolialle lauantaina kello 5. iltapäivällä. Tulo Suetsiin keskiviikkona lokakuun 9. päivä kello 11. aamupäivällä. Yhteensä kulunut 158,5 ja puoli tuntia eli kuusi ja puoli päivää. Herra Fokkin muistikirja oli jaettu eri palstoihin, jotka lokakuun toisesta päivästä joulukuun 20. ensimmäiseen päivään asti osoittivat kuukauden ja päivän määrätyt ja todelliset tuloajat kuhunkin suurempaan paikkaan, niin kuin Brindisiin, Suetsiin, Bombeihin, Kalkuttaan, Singapuriin, Hongkongiin, Jokohamaan, San Franciscoon, New Yorkiin, Liverpooliin, Lontooseen. Samoin oli eri palstoja osoittamassa, oliko aikaa voitettu vai menetetty. Tästä siis selvään näki matkan vaiheet ja Mr. Fogg tiesi aina, oliko hän päässyt aikaisemmin perille vai myöhästynytkö. Sitten hän käski tuoda murkinan hyttiinsä. Kaupunkia hän ei viitsinyt mennä katselemaan, sillä hän oli sen laatuisia englantilaisia, jotka katsotuttavat palvelijoillansa maat ja maisemat, joiden kautta matkustavat. Hän kirjoitti sen vuoksi samana päivänä, lokakuun yhdeksäntenä, tulonsa suetsiin määrätyllä ajalla, hän ei ollut voittanut eikä menettänyt. Ruku kahdeksan, Paspartuu puhuu vähän liikoja. Tuokion kuluttua tapasi Fix Paspartuun rannalla, jossa tämä käveli, levollisena katsellen ympärilleen. No, ystävä hyvä, sanoi Fix, tultuaan hänen luokseen, onko passi nyt todistettu. Aha, tekö siinä olette, Monsieur. Huudahti ranskalainen. Kiitos kysymästä. Nyt on kaikki reilassa. Ja nyt te kattelette kaupunkia. Niin, mutta me matkustamme semmoista kyytiä, että luulen näkeväni unta. Suetsissako nyt ollaan? Suetsissa. Egyptin maassa siis. Aivan niin. Nimittäin Afrikassa. Ihan oikein. Afrikassa. Toisti Paspartuu enpä osaa tuota vielä oikein käsittää. Ajatelkaas, herra, en ikinäni luullut meidän lähtevän etemmäksi Pariisin kuuluisaa pääkaupunkia, minä sain katsella sitä aamulla kello seitsemästä ja kaksikymmentä minuuttia kello kahdeksaan ja neljäkymmentä minuuttia pohjoisen asemahuoneen ja Lyonin asemahuoneen välillä, vaunujen akkunasta rankkasateella. Voi kuitenkin. Niin kernaasti olisin käynyt perelakkaisella ja sirkuksessa champs elyseesillä. Teillä on siis kovin kiire. Kysäisi poliisi. Ei minulla, mutta isännälläni. Vaan malttakaas minun piti ostaa sukkia ja paitoja, sillä Lontoosta ei otettu mukaan paljon mitään, ei meillä ole kuin pieni matkalaukku, ei yhtään muuta. Minä saatan teitä kauppapuoteihin, joista saatte ostaa mitä vain tahdotte. Monsieur sanoi Paspartuu, tehän olette itse kohteliaisuus, oikein totta he läksivät yhdessä. Paspartuu puheli alinomaa. Kunhan vain en myöhästyisi höyrylaivalta, arveli hän. Ettehän toki, vastasi Fix, kello on vasta 12. Paspartuu veti esiin suuren kellonsa. 12. Kyllä kai. Kello on kahdeksaa minuuttia vailla yhdeksän. Kellonne jättää, sanoi Fix. Minunko kelloni jättää? Vanha perintökello, joka on jo vaarin isän ajoilta. Se ei valehtele, ei viittäkään minuuttia koko vuodessa. Se on oikea kronometri. Nyt huomaan, sanoi Fix. Kellonne näyttää Lontoon aikaa, mutta Lontoon kellot ovat kaksi tuntia jäljellä Suetsin kelloista. Teidän tulee asettaa aina kellonne sen maan kellojen mukaan, jossa olette. Minäkö rupeaisin kelloani vääntelemään? Huudahti Paspartuu. En tässä maailmassa. Sitten ei kellonne pidä yhtä auringon kanssa. Olkoon pitämättä sitten, se merkitsee, että aurinko ei itsekään käy täällä oikein. Ja ylpeällä kädenkeikauksella Paspartuu pisti kellonsa jälleen taskuun. Kotvasen kuluttua sanoi hänelle fiksi. Teillä oli siis kova kiire päästä lontoosta. Olipa niinkin. Viime keskiviikkoiltana tuli Herra Fob kotiin klubista kello kahdeksan ihan vastoin tavallisuutta ja kolme neljännestä sen jälkeen olimme jo matkalla. Mutta minne teidän isän tänne matkustaa? Yhä eteenpäin. Maan ympäri. Maanko ympäri? Huudahti fix. Jaa, 80 päivässä. Hän sanoi lyöneensä semmoisen vedon, mutta näin meidän kesken sanoen, minä en sitä usko. Ei hän siinä olisi järkeä eikä mitään. Ei maar, kyllä siinä toinen merrassa on. Onko hän hyvin omituinen, tuo herra Fok? Siltä näyttää? Onko hän rikas? Ihan varmaan, kaunis summa hänellä on mukanaankin, ihan uuden uutukaisia seteleitä tuommoinen kasa eikä hän rahojaan surkeille. Katsokaas, hän lupasi Mongolian koneenkäyttäjällekin runsaan palkinnon, jos tulemme bombeihin ennen määrättyä aikaa. Olette kai tuntenut isäntänne jo kauan aikaa. Minäkö? Vastahan minä tulin hänen palveluksensa samana päivänä kuin läksimme Lontoosta. Helppo on ymmärtää, millaisen vaikutuksen nämä vastaukset tekivät poliisimiehen kiihottuneeseen mieleen. Kiireinen lähtö Lontoosta vähän aikaa sen jälkeen kuin varkaus oli tapahtunut, iso rahasumma mukana, kiire päästä merentakaisiin maihin, kummallisen vedon veruke ynnä muuta, kaikki tuo oli omiansa vahvistamaan fiksin epäluuloja. Hän haastatteli vieläkin ranskalaista ja sai tietää, ettei tämä ollenkaan tuntenut isäntäänsä, että isäntä asui Lontoossa yksinään, että häntä sanottiin rikkaaksi, vaikkei tietty, mistä hän oli rikkautensa saanut, että hän oli semmoinen mies, josta ei saanut selkoa, ja niin edelleen samalla päätti myös Fix, ettei Phileas Fogg suinkaan jää Suetsiin, vaan tosiaankin menee bombeihin. Onkos bombeihin pitkäkin matka? Kysäisi Paspartuu. Hyvin pitkä, vastasi Fix. Te saatte olla merellä kymmenen päivää yhtä mittaa. Missä se Bombay teidän mielestänne on? Indiassa. Aasiassa siis. Se on tietty. No pentele. Kuulkaapas, minua huolettaa suuresti eräs seikka, se on tuo kovan onnen liekki. Mikä liekki? Se kaasuliekki, näetteks? Minä unohdin sen palamaan, ja siellä se palaa tänäkin päivänä minun kustannuksellani. Minä olen laskenut, että tuo kaasu maksaa minulle kaksi shillingiä vuorokaudessa, justiin kuusi penseä enemmän kuin saan palkkaa, ja mitä kauemmin matkaamme kestää, niin ymmärrättehän. Ymmärsikö Fix tätä kaasujuttua? Tuskin. Hän ei sen enempää sitä kuunnellutkaan, vaan teki päätöksensä. Hän oli nyt tullut ranskalaisen kanssa basaariin ja jätti toverinsa sinne ostoksia tekemään, kehotettuaan häntä joutumaan hyvissä ajoin Mongolialle. Itse hän meni nopein askelin konsulin konttoriin. Fix oli mielestänsä saanut asian selville ja oli jälleen tyyni ja kylmä. Herra konsuli, sanoi hän, ei epäilemistä enää, hän se on. Hän on olevinaan omituinen henkilö, joka muka aikoo matkustaa maailman ympäri 80 päivässä. Siis hirtehinen, joka toivoo pääsevänsä Lontooseen jälleen näytettyään pitkään nenää kaiken maailman poliiseille. Saa nähdä, saa nähdä. Mutta kenties olette sittenkin erehtynyt. Kysyi konsuli vielä kerran. En ole. Mutta miksi ikä varas olisi niin itsepintaisesti tahtonut passiansa todistettavaksi suetsissa? Miksi ikä? Mistä minä sen tiedän, herra konsuli? Mutta olkaa hyvä ja kuulkaa minua. Hän kertoi kaikki pääseikat, mitkä oli kuullut Foggin palvelijalta. Niin, sanoi konsuli, kaikki asianhaarat ovat häntä vastaan. Mutta mitäs aiotte tehdä nyt? Minä lähetän sähkösanoman Lontooseen ja pyydän sieltä vangitsemiskäskyä Bombeihin, astun Mongolialle, seuraan varasta Hamaan Indiaan ja siellä, Englannin alueella, otan hänet koreasti kiinni, toinen käsi hänen olallaan ja toisessa vangitsemiskäsky. Nämä sanat Fix lausui mitä suurimmalla kylmäkiskoisuudella. Hän sanoi sitten jäähyväiset ja meni sähkösanomakonttoriin. Sieltä hän lähetti Lontoon poliisipäällikölle sähkösanoman, josta jo on ollut puhe. Neljännestunnin kuluttua Fix mukanaan pieni laukku ja runsaasti rahoilla varustettuna astui Mongolialle ja pian kynti tuo suuri höyrylaiva täysissä höyryin punaisen meren pintaa. Luku yhdeksän sekä punainen meri että Indian valtameri näkyvät auttavan Phileas Foggia. Suetsin ja Adenin väliä on ummelleen 1310 peninkulmaa, ja höyrylaivayhtiön sääntöjen mukaan saa höyrylaiva viipyä tällä matkalla 138 tuntia. Mongolia lämmitti kovasti uunejansa päästäkseen perille ennen määrättyä aikaa. Useimmat brindisistä laivaan tulleet matkustajat olivat menossa Indiaan, muutamat bombeihin, toiset kalkuttaan, mutta bombein kautta hekin, sillä, kun rautatie nykyjään kulkee Itä-Indian niemen poikki, niin ei enää huolita kiertää Siilonin kautta. Matkustajina Mongoliassa oli koko joukko siviiliherroja sekä kaiken arvoisia upseereita. Muutamat näistä kuuluivat varsinaiseen brittiläiseen armeijaan, muutamat olivat maan asukkaista muodostettujen sepoisjoukkojen päälliköitä. Kaikilla heillä oli isot palkat nytkin, jolloin hallitus on ottanut omikseen entisen Itä-Indian komppanian oikeudet ja velvollisuudet, niinpä on aliluutnanteilla 7000 markkaa, Rikadin päälliköillä 60 000 markkaa, kenraaleilla 100 000 markkaa. Elämä on hauskaa laivalla. Virkamiesten seuraan liittyi vielä muutamia nuoria englantilaisia, jotka, miljoonia taskuissaan, olivat matkalla Indiaan, siellä kauppatoimiin ryhtyäksensä. Ruokamestari, yhtiön uskottu mies, kapteenin arvoinen, hoiti tointansa varsin hyvin. Murkinalla aamuisin lounaalla kello kaksi, päivällisellä kello puoli kuusi, illallisella kello kahdeksan, joka kerta notkuivat pöydät tuoreen lihan ja väliruokain painosta, joita postilaivan teurastushuoneet ja aitat kyllä osasivat hankkia. Naiset niitäkin oli joitakuita muuttivat pukua kahdesti päivässä. Soitettiin, jopa tanssittiinkin, kun vain meri myöten antoi. Mutta punaisella merellä on oikkunsa ja kiukkunsa, niin kuin usein on pitkäin ja kapeiden vesien laita. Tuulen puhaltaessa joko Aasian tai Afrikan puolelta löivät aalot sivulta päin, ja silloin Mongolia keikkui pahasti. Silloin naisväki katosi kannelta, piano vaikeni, laulut ja tanssit lakkasivat kerrassaan. Mutta tuulesta ja aalloista huolimatta kulki mahtava laiva voimakkaan höyrykoneen kiidettämänä yhä vain Babelmandebin salmea kohti. Mitä teki Phileas Fogg sillä välin? Luulisi hänen rauhattomana ja hädissään yhä vain ajatelleen vaihtuvia tuulia, joista saattaisi olla viivytystä laivan kululle, hurjaa aallokkoa, jossa kone voisi mennä rikki, taikka kaikkia mahdollisia merivahingoita, jotka saattaisivat pakottaa mongolian poikkeamaan johonkin satamaan ja siten tehdä tyhjäksi hänen aikeensa. Ei ollenkaan. Ja jospa hän ajattelikin sellaista, niin ei sitä kukaan olisi voinut arvata päältä nähden. Hän oli tuo perintyyni mies, jääkylmä reform Clubin jäsen, jota ei minkäänlainen tapaus olisi voinut hämmästyttää. Yhä hän oli samanlainen, aivan kuin laivan kronometritkin. Harvoin hän kannella kävi. Vähät hän punaisesta merestä huoli, tuosta muistorikkaasta merestä, ihmiskunnan historian ensimmäisten näytösten tanteresta ei hän noussut kannelle katselemaan noita kummallisia kaupunkeja, joita näkyy siellä täällä meren rannalla, ja joiden sievät piirteet tuon tuostakin kuvastuvat taivaan rantaa vasten. Ei hän uneksinutkaan vaaroista tässä Arabian lahdessa, josta muinaisajan historioitsijat Straboni, Arriano, Artemidor, Edrisi kertoivat niin suurella kauhistuksella, ja jonne ei merimies konsanaan purtaan laskenut uhraamatta ensin jumalille. Mutta mitäs hän sitten teki, tuo omituinen mongolialle kytkeytynyt herra ensiksikin hän söi neljä ateriaa päivässä, laivan pahimmatkaan keikkumiset eivät aikaansaaneet vähintäkään häiriötä hänen lujasti rakennetussa ruumiissansa. Toiseksi hän pelasi vistiä. Niin! Hän oli saanut pelikumppaneita yhtä innokkaita kuin itsekin oli. Nämä olivat eräs ruununvouti matkalla virkapaikkaansa Koaan, eräs pappi, korkea-arvoinen Desimus Smith, paluumatkalla Bombeihin, muuan Englannin armeijan brigadikenraali, menossa rykmenttiinsä Benarsin kaupunkiin. Nämä kolme matkustajaa olivat yhtä innokkaita vistin pelaajia kuin Mr. Fogkin ja pelasivat tuntikausia yhtä mykkinä kuin hänkin. Paspartuuhun eivät meren ailahat pystyneet. Hänellä oli kajuutta kokoomusassa, ja hän söi neljä ateriaa päivässä hyvin tunnollisesti hänkin. Nähtävästi ei hänellä ollut mitään tällaista matkaa vastaan. Hän oli tyytyväinen, söi herkullisesti, asui mukavasti, sai nähdä monta maata ja oli muuten vakuutettu, että koko matkahomma loppuu bombeissa. Seuraavana päivänä Suetsista lähdön jälkeen, lokakuun 29. päivä, oli hän varsin mielissään kohdattuaan laivan kannella sen kohteliaan herran, jonka hän ensimmäiseksi oli tavannut astuessaan jalkansa Afrikan määnterelle. En hän erehdy, sanoi hän mitä armaimmin hymyillen astuen hänen luokseen, tehän olitte minulle niin kohtelia Suetsissa. Niin niin, vastasi poliisimies, tunnenpa kuin tunnenkin teidät. Te olette tuon omituisen englantilaisen herran palvelija. Aivan niin, monsieur. Fix. Monsieur Fix jatkoi paspartuu. Olenpa oikein mielissäni kohdattuani teidät. Minne matka? Bombeihin, niin kuin teidänkin. Oivallista. Oletteko ennen käynyt siellä? Monta kertaa vastasi Fix. Minä olen asiamiehenä yhtiössä Peninsular Company. Sitten hän mahdatte tuntea Indian. Niin tuota kyllä, sanoi Fix, joka ei tahtonut puuttua kovin pitkiin selityksiin. Ihmeellinen maa se lienee, tuo India. Erittäin ihmeellinen. Moskeat, minareetit, temppelit, fakirit, pagodit, tiikerit, käärmeet, bajadeerit. Mutta kyllä saatte vielä tilaisuuden nähdä kaikki nuo ihmeet omin silmin. Toivonpa minäkin sitä, herra Fix. Ymmärrättehän, ettei järkevä ihminen saata koko aikaansa viettää hyppimällä höyrylaivasta rautateille ja rautateiltä jälleen höyrylaivoille vetäen syyksi muka matkaa maailman ympäri. Ei Maar! Kyllä noista hypyistä loppu tulee bondeissa. Tulee niinkin! Kuinka herra Fog jaksaa? kysyi Fix, mitä luonnollisimmalla äänellä. — Vallan hyvin, kiitos kysymästä, Monsieur Fix, ja hyvin voi tämäkin poika. Minä syön kuin nälkäinen susi, sillä meri ilma, nähkääs, se hiukaisee. Mutta eihän teidän isäntään en näe milloinkaan laivan kannella. — Ei näekään. Hän ei ole utelias, hän. Mutta kuulkaas, Monsieur Paspartuu, eiköhän koko tuo juttu matkasta maailman ympäri 80 päivässä ole vain pelkkää veruketta, jonka alla piilee jonkinlainen salainen toimi, esimerkiksi joku valtiollinen lähetys. Totta puhuen, herra Fix, minulla ei ole siitä yhtään tolkkua ja viis minä koko jutusta. Paspartuu ja Fix puhelivat sen jälkeen usein keskenänsä. Poliisimies hieroutui yhä lähemmäksi tuttavaksi palvelijan kanssa. Siitähän hänelle kerran saattaa olla hyötyä. Hän kutsui sen vuoksi paspartuun mongolian baaroomiin ravintolakajuuttaan ja tarjosi siellä viskiä tai olutta. Kunnon ranskalainen otti tarjoukset kernaasti vastaan ja tarjosi vuorostaan myöskin, jottei olisi Mattia huonompi hänkään. Hänen mielestään oli fix oikein kelpo mies. Höyrylaiva kulki joutuisasti. Lokakuun 13. päivä näkyi idässä mokka rapistuneiden muurien keskeltä, joista kohoili muutamia viheriöitseviä palmupuita. Kauempana vuorten rinteillä oli laveita aloja, joissa kahvipensaita kasvoi. Paspartuu ihastui katsellessaan tuota kuuluisaa kaupunkia ja arveli, että se muureineen ja hajoitettuinen linnoineen oli kuin suunnaton kahvikuppi, josta korva on mennyt rikki. Seuraavana yönä höyrylaiva kulki Babelmandebin salmen kautta, Babelmandeb arabian kielellä on niin paljon kuin kyynelten portti, ja huomenna, lokakuun 14. päivä, se tuli Steamer Pointiin, joka on Adenin reitin luoteisosassa. Siellä oli jälleen hiiliä otettava laivaan. Tämä hiilien kulutus höyrylaivoilla niin kaukana hiilensaantipaikoista käy hyvin kalliiksi. Peninsular Company yhtiöltä yksistään menee siihen vuosittain 20 miljoonaa markkaa. On näet täytynyt laittaa hiilivarastoja useampiin eri kohtiin, ja täällä näin kaukaisilla vesillä nousee hiilitonnin hinta 80 markkaan. Bombeihin tullakseen oli Mongolian vielä kuljettava 1650 peninkulmaa. Steamer Pointissa sen piti viipymän neljä tuntia täyttääkseen hiilitarpeensa. Mutta tästä viivytyksestä ei saattanut olla vähintäkään haittaa Phileas Foggin matkalle. Sehän oli jo ennalta tietty. Mutta sitä paitsi sen sijaan, että mongolian olisi pitänyt tulla Adenin lokakuun 15. päivä aamulla, oli se saapunut sinne jo illalla lokakuun 14. päivä. Ja tämä oli 15 tunnin ennätys. Herra Fogg astui palvelijansa kanssa maihin hän tahtoi jälleen todistusta passilleen. Fix seurasi heitä salaa. Saatuaan passilleen tarpeenmukaisen näytetyn palasi herra Fog laivalle jatkamaan keskeynyttä vistiänsä. Paspartu kuljeskeli tapansa mukaan tuossa kirjavassa somanlien, banianien, parsilaisten, juutalaisten, arabialaisten ja eurooppalaisten joukossa. Adenin väkiluku nousee yhteensä 25 000 henkeen. Hän ihaili linnoituksia, jotka tekevät tästä kaupungista Indiön valtameren Gibraltarin, hän ihaili komeita vesisäiliöitä, joissa vielä työskenteli englantilaisia insinöörejä 2000 vuotta Salomonin insinöörien jälkeen. Ihmeellistä, sangen ihmeellistä. Arveli paspartuu höyrylaivalle palatessaan. Matkustaminen on, huomaanma, hyvin hyödyllistä, jos tahtoo nähdä yhtä ja toista uutta kello kuusi illalla kiiti Mongolia Adenin reitiltä ja keijui pian Intian valtamerellä. Sen tuli 168 tunnissa kulkea matka Adenista bombeihin. Indian valtameri näytti puolestaan sekin olevan suosiollinen matkustajille. Luoteistuuli paisutti purjeet auttaen siten höyryn työtä. Laivan kulku oli nyt vakavampaa, se ei keikkunut enää niin pahasti. Naisväki tuli sievästi puettuna kannelle, laulut ja tanssit alkoivat uudelleen. Matka edistyi siis joutuisaan. Paspartuu oli suuresti ihastunut ystävälliseen matkatoverinsa fiksiin. Sunnuntaina lokakuun 20. päivä puolenpäivän aikana alkoi kaukaa hämöttää Indian Manner. Kaksi tuntia sen jälkeen tuli luotsi laivaan. Taivaan rannassa sulivat vuoret sointuisasti taivaan siniseen kupuun. Pian näkyi kaupungista päin palmujen latvoja, ja höyrylaiva laski reitille, jonka muodostavat Sausetten, Kolaban, Elefanten ja Butcherin saaret. Kello puoli viisi laski mongolia laiturin viereen bombeissa. Phileas Fogg oli silloin juuri lopettanut 33. robberinsa. Hän oli vastatoverinsa kanssa tehnyt 13 kaatoa, ja tämä kaunis matka päätettiin loistavalla slämmillä. Mongolian oli määrä tulla bombeihin vasta lokakuun 22. päivä, mutta tuli sinne jo 20. Täten oli siis Phileas Fogg Lontoosta saakka voittanut kokonaista kaksi päivää, jotka hän tarkasti merkitsi muistikirjaansa ennätysten palstaan. Ruku 10 Paspartu on mielissään, ettei asia muuta maksanut kuin kengät. Tunnettua on, että India tuo ylösalaisin käännetty kolmio, jonka asema on pohjoista ja kärki etelää kohti, on alaltaan 1 miljoona 400 000 maantieteellistä neliöpeninkulmaa ja että siinä eri suurissa ryhmissä asuu 180 miljoonaa ihmistä. Yksi osa tätä suunnatonta maata on täydellisesti Englannin vallan alaisena. Englannin hallituksella on kenraalikuvernööri Kalkuttassa, kuvernöörit Madrasissa, Bombeissa, Bengalissa ja alakuvernööri Akrassa. Mutta varsinaista englantilaista Indiaa ei ole kuin 700 000 neliöpeninkulmaa, jolla alalla asuu noin 100 miljoonaa henkeä. Melkoinen osa maata ei siis vieläkään ole saarivaltakunnan hallussa, ja siellä on tänäkin päivänä joitakuita raakoja ja julmia rajaheja, ruhtinaita, jotka yhä edelleen ovat täysin itsenäisiä herroja aloillaan. Vuodesta 1756 alkaen, jolloin ensimmäinen englantilainen asutus perustettiin siihen paikkaan, missä nyt Madrasin kaupunki sijaitsee hamaan siihen vuoteen asti, jolloin suuri sepoiskapina alkoi, oli Itä-Indian komppania itsevaltiaana. Se otti valtaansa maakuntia maakuntain jälkeen, ostaen niitä rajaheilta vuotuisia veroja vastaan, joita sittemmin maksettiin sangen vähän, tai ei ensinkään, itse se nimitti kenraalikuvernöörin sekä kaikki sota- ja siviilivirkamiehet. Mutta nyt ei tätä yhtiötä enää ole olemassa, Englannin siirtomaat Indiassa ovat välittömästi Englannin kruunun alaisina. Indian niemimaan ulkonäkö, tavat ja kansain asema muuttuvatkin päivä päivältä. Ennen muinoin kuljettiin vielä vanhanaikuisilla kulkuneuvoilla, jalkaisin, hevosella, käsirattailla, palankiinissa, tahi tahikorissa, jota mies kantoi selässään, ja niin edelleen. Mutta nykyjään vilisee nopeita höyryveneitä Indus- ja Gangesvirroilla, ja rautatie, kulkien halki Indiön ja haarautuen eri suunnille, yhdistää Bombein ja Kalkuttan ainoastaan kolmen päivän matkalla. Tämä rautatie ei kulje suoraan Indiön halki. Linnun tietä olisi tätä väliä ainoastaan tuhat tai tuhat sata peninkulmaa, ja siihen matkaan ei tavalliseltakaan junalta menisi kolmea päivää, mutta väli pitenee ainakin kolmanneksellansa polven takia Allahabadin niemimaan pohjoisosassa. Mainittu rautatie, jonka nimi on Great Indian Peninsula Railway, kulkee seuraavain tärkeän päin paikkain kautta. Lähdettyään Bombay-saarelta käy se Salsette-saaren poikki, nousee Mänterelle Tannahin kohdalla, kulkee Koilliseen aina Burhampuriin saakka, halkaisee melkein itsenäisen Bundelkun nimisen maakunnan, nousee pohjoiseen aina Allahabadiin, kääntyy sieltä itään päin, tulee Gangesvirralle Benarsin kaupungin kohdalla, sujahtaa sievästi sen sivuitseja kääntyen kaakkoista kohti Burdivanin ja Ranskan kaupungin Sandernakorin kautta, kohtaa Kalkuttan haaran. Kello oli puoli viisi, kun Mongolian matkustajat nousivat maihin bombeissa, ja juna Kalkuttaan oli lähtevä ummelleen kello kahdeksan. Herra Fogg otti jäähyväiset vistikumppaneiltaan, käski palvelijansa ostaa yhtä ja toista sekä olla ennen kello kahdeksaa rautatiellä ja läksi itse kulkemaan passivirastoon määränperäisin askelin sekunti joka liikauksella kuni pendeli tähtitornin kellossa. Ei hänen mieleensä nytkään johtunut ruveta katselemaan bombein merkillisyyksiä, ei raatihuonetta tai komeaa kirjastoa, linnoja, laivaveistämöjä, pumpulitoria, basaareja, moskeoita, synagogia, armenialaisia kirkkoja, ei edes kaksitonnista komeata pakodia hindujen kirkkoa Malebarin mäellä. Ei hän käynyt katsomassa mestariteoksia Elefantan saarella, ei sen salaperäisiä, maanalaisia hautauspaikkoja reitin kaakkoispuolella, ei kanherierotkoja salsetten saarella, noita ihmeteltäviä buddalaisen rakennustaiteen jäännöksiä. Ei. Ei yhtään mitään. Passivirastosta hän astui hiljalleen asemahuoneelle ja tilasi siellä itselleen päivällisen. Muiden ruokalajien muassa katsoi ravintolan hovimestari velvollisuudekseen esittää hänelle erästä kibelottea, leikkeleitä, kotimaisesta jäniksestä, josta hän tiesi kertoa ihmeellisiä asioita. Phileas Fogg käski tuoda tuota gibelottea ja tunnollisesti sitä maistoikin, mutta, vaikka kastike olikin kovin höystettyä, huomasi sen maun kovin inhottavaksi. Hän soitti hovimestarin luokseen. Kuulkaa, herra, kysyi hän luoden häneen tarkan silmäyksen, onko tämä jänistä, tämä? On, Mylord, vastasi häpeämätön hovimestari, jänistä se on. Naukuiko se tapettaessa? Ettäkö naukui? Mitä joutavia, mylord? Jänis se on, minä vannon. Herra hovimestari keskeytti Fok tyynesti, älkää vanoko, muistakaa toki, että ennen muinoin pidettiin Indiassa kissaa pyhänä elukkana. Ne olivat hyviä aikoja, ne. Kissoileko, mylord? Ja kenties matkustajille myös. Tämän muistutuksen jälkeen herra Fogg jatkoi levollisesti syöntiänsä. Muutamia silmänräpäyksiä Mr. Foggin jälkeen oli Fix myöskin astunut laivasta ja mennyt suoraa tietä Bombein poliisipäällikön luo. Hän näytti kirjansa ja ilmoitti, mikä toimi hänellä oli täytettävänä luulotelun varkaan suhteen. Oliko Lontoosta tullut vangitsemiskäskyä? Ei, ei niin mitään. Vangitsemiskäsky, joka oli lähetetty Foggin lähdön jälkeen, ei ollut vielä saapunut, sehän on luonnollista. Fix tuosta pahoille mielin. Hän pyysi poliisipäälliköltä vangitsemiskäskyä herra Foggia vastaan. Päällikkö ei suostunut. Semmoisia käskyjä eivät saa lain mukaan antaa muut kuin pääkaupungin päällikkö. Tämä luja pysyminen perusteissa, tämä lain määräysten tarkka noudattaminen on aivan englantilaisen katsantotavan mukaista, ja persoonallisen vapauden suhteen laki ei salli mitään omavaltaista selitystä. Fix huomasi pian, ettei tässä muuta neuvoksi kuin odottaa käskyn tuloa. Samalla hän päätti seurata luulemansa varkaan joka ainoata askelta bombeissa. Hän oli varma, ja niin hän oli paspartuukin, että Phileas Fogg jää bombeihin, joten vangitsemiskäsky ennättäisi vielä tulla hänen käsiinsä. Mutta paspartuu oli viimeksi saamaansa käskyjen johdosta tullut siihen päätökseen, että bombeissa käy samalla tapaa kuin Suetsissa ja Pariisissakin, että nimittäin matkaa vain jatketaan ainakin kalkuttaan asti, kuka ties kauemmaksikin. Hän rupesi arvelemaan, eiköhän Mr. Foggin veto ole sittenkin täyttä totta, ja eiköhän kohtalo ole kuin olekin pannut minua matkustamaan koko maailman ympäri 80 päivässä, minua, jonka hartain halu oli pysyä paikallani. Ostettuaan muutamia paitoja ja sukkia hän käveli nyt Bombein katuja pitkin. Ihmisiä oli liikkeellä äärettömän paljon, siinä eurooppalaisia jos jostakin maasta, suippolakkisia persialaisia, bunhyalaisia turbaanit päässä, sindejä nelikolkkaisine päähineineen, armeenialaisia pitkissä kautanoissa, parsilaisia mustat mitrat päässä. Parsilaiset, Zoroasterin uskolaiset, ahkerimmat, sivistyneimmät, älykkäimmät hinduista, kansakunta, johon kuuluvat nykyään etevimmät kotimaiset kauppiaat pombeissa, olivat paraillaan juhlaa viettämässä. He pitivät jonkinlaista uskonnollista karnevaalia juhlakulkueineen ja tansseineen, joissa esiintyi bajadeereja ruusunkarvaisissa, kullalla ja hopealla kirjailuissa kaaseissa. Viulujen ja tantamrumpujen soidessa tanssivat nämä erinomaisen viehättävästi. Tuskin tarvitsee sanoakaan, että Paspartuu jäi katsomaan näitä lystillisiä juhlamenoja, että hän katseli silmät levällään ja kasvot sojossa, niin kuin härkemies konsanaankin. Pahaksi onneksi sekä hänelle että isännälle, jonka matkan hän vähällä oli tehdä tyhjäksi, meni hän uteliaisuudessaan kauemmaksi kuin olisi pitänyt. Katseltuaan kylikseen juhlamenoja hän käänsi askeleensa rautatielle päin. Tällä matkalla hän sattui kulkemaan Malebarin mäellä olevan ihmeteltävän pakodin ohitse, ja nyt pälähti hänelle päähän, hullusti kyllä, mennä temppelin sisään. Kaksi seikkaa oli, joita hän ei tiennyt ensinnäkin, että muutamiin pakodeihin on pääsy kristityitä kerrassaan kielletty, ja toiseksi, etteivät oikeauskoiset hindut itsekään astu temppeleihinsä muuten kuin paljain jaloin. Olkoon selitykseksi sanottu, että Englannin hallitus, viisaasti kyllä, itse pitään kunniassa ja vaatien, että muutkin kunniassa pitävät maan asukasten uskontoa, kovasti rankaisee kaikki rikokset tässä suhteessa. Paspartu meni sisään mitään pahaa aavistamatta ja katseli kuin turisti konsanaankin braminilaisten koristusten huikaisevaa loistoa. Mutta ei aikaakaan niin paiskattiin hänet alas temppelin pyhälle kivilattialle. Kolme pappia oli hyökännyt raivoissaan hänen kimppuunsa, he raastivat nyt kengät ja sukat ranskalaisen jaloista ja rupesivat ankarasti löylyttämään häntä, huutain ja kiljuen ihan hirveästi. Ranskalainen väkevä ja notkia, kun oli, nousi pian pystyyn. Nyrkin iskulla ja potkulla hän paiskasi maahan kaksi pyhää pappia, jotka takertuivat pitkien hameittensa liepeisiin, ja sitten käpälämäkeen, minkä suinkin ennätti. Pian hän pääsikin hyvin kauas kolmannesta papista, joka kansaa yllyttäen oli juossut hänen perässään. Kello oli jo viittä minuuttia vailla kahdeksan, kun hän paljain päin ja paljain jaloin, kadotettuaan mylläkässä vielä ostoksensakin, saapui rautatien asemahuoneelle. Fix seisoi asemasillalla. Hän oli seurannut Foggia rautatielle saakka. Hän oli saanut tietää tuon takaa ajamansa saaliin aikovan lähteä bombeista hän päätti sen vuoksi seurata häntä kalkuttaan ja kauemmaksikin, jos tarvis vaatisi. Fix seisoi syrjässä, niin ettei paspartuu häntä nähnyt, mutta Fix kuuli kumminkin kuinka tämä lyhykäisesti kertoi isännälleen seikkailustansa temppelissä. Toivoakseni ei teille tällaista enää toista kertaa tapahdu, virkkoi Phileas Fogg kylmäkiskoisesti, astuen rautatievaunuun. Paspartuu paljain jaloin ja huonossa asussa seurasi isäntäänsä sanaakaan sanomatta. Fix yritti menemään vaunuun hänkin, mutta äkkiä hänen mieleensä iski uusi ajatus ja hän päätti jäädä bombeihin. Minä jään tänne, arveli hän. Rikos on tehty englantilaisella alueella. Hän ei pääse kynsistäni. Samassa kuului kimeä vihellys, ja juna katosi yön pimeyteen. Ruku 11. Phileas Fogg ostaa itselleen kuljetusneuvon suunnattoman korkealla hinnalla. Juna oli lähtenyt määrättynä aikana. Siinä oli melkoinen joukko matkustajia, muutamia upseereja, siviilivirkamiehiä sekä opiumin ja indikon kauppiaita, jotka kauppa-asioissa matkustivat Indiön niemimaan itäiseen osaan. Paspartuu istui samassa vaunussa isäntänsä kanssa kolmas matkustaja istui heitä vastapäätä. Se oli kenraali Sir Francis Cromarty, Mr. Foggin matkatovereita suetsista bombeihin. Hän oli matkalla lähellä Ben Arsin kaupunkia olevan sotajoukkonsa luo. Sir Francis Cromarty oli isokasvuinen, valkoverinen mies, noin 50 vuotta vanha, ja oli urhoollisesti taistellut viimeisessä sepoiskapinassa. Häntä sopi täydellä syyllä sanoa maan asukkaaksi jo nuoresta pitäen oli hän asunut Indiassa, jonkun kerran vain käyden kotimaassaan Englannissa. Hän oli asiantunteva mies ja olisi saattanut antaa mitä selityksiä hyvänsä Indian maasta, sen tavoista, historiasta, järjestyksestä, jos vain Phileas Fogg olisi sellaisia seikkoja tiedustellut. Mutta sitä hän ei tehnyt. Hän ei matkustanut. Hän teki kiertokulkua. Hän oli kiinteä kappale, joka käyrässä viivassa kulki maapallon ympäri mekaniikan lakien mukaan. Hän mietiskeli palaillaan, kuinka monta hetkeä oli kulunut siitä, kuin hän oli lähtenyt Lontoosta, ja olisipa hän tyytyväisenä hieronut käsiään, jos tarpeeton liike olisi ollut hänen luonteensa mukaista. Sir Francis Cromarty huomasi kohta matkakumppanissaan omituisen miehen, saamatta tilaisuutta tarkastamaan häntä muuloin kuin silloin, kun hänellä oli kortit kädessä tai kahden robberin välillä. Hän kyseli itseltään, sykkiikö hän ihmissydän tuon kylmän verhon alla, onko Phileas Foggilla sielua, joka tajuaa luonnon kauneuksia, siveellisiä vaatimuksia. Noihin kysymyksiin hän tahtoi saada vastauksen. Paljon oli kenraali aikoinaan tavannut omituisia ihmisiä, mutta tällaista ihmishahmoon pukeunutta puhdasta matematiikkaa hän ei ollut vielä missään nähnyt. Phileas Fogg ei ollut salannut Sir Francisilta matkansa tarkoitusta ja välipuhetta. Kenraalin mielestä tuo veto oli pelkkä omituinen oikku ilman mitään hyödyllistä tarkoitusta, jonka pitäisi oleman jokaisen järkevän ihmisen ojennusnuorana. Junassa tätä kummallista gentlemannia pidettiin tyhjän toimittajana, josta ei ollut hyötyä itselleen eikä muillekaan. Tunti bombeista lähdön jälkeen oli juna kuljettuaan viadukteja, kuilusiltoja myöten pyyhältänyt Salsetten saaren ylitse ja kiitinyt Mannermaalla. Kallianin asemalla se erosi haararadasta, joka kandallahin ja pounahin kautta menee kaakkoiseen, ja saapui Pauvelin asemalle. Tästä se läksi monihaaraiseen Gates-vuoristoon, jonka selänteet ovat trappi- ja basalttikiveä ja kasvavat tiheätä metsää. Silloin tällöin vaihtoivat Sir Francis Cromarty ja Phileas Fogg joitakuita sanoja, ja kenraali, turhaan yriteltyään ylläpitää keskustelua, virkkoi jälleen. Moniahta vuosi sitten, Mr. Fogg, olisi teitä täällä kohdannut viivytys, josta varmaankin olisi ollut haittaa matkalenne. Kuinka niin, Sir Francis? Rautatie, näette, ei kulkenut silloin vielä kuin vuoriselänteen juurelle. Vuorten yli oli kuljettava joko kantotuolissa tahi ponihevosen selässä kandallahin pysäyspaikalle vuorten toiselle puolen. Semmoinen viivytys ei olisi ollenkaan tehnyt häiriöitä matkasuunnitelmalleni, vastasi herra Fogg. Luonnollisestihan olen jo ennakolta otaksunut mahdollisiksi muutamat esteet. Ainakin, jatkoi kenraali, te voitte joutua ikävään juttuun palvelijanne varomattomuuden tähden. Paspartuu jalat villapeitteeseen kiedottu Iina, makasi raskaasti, uneksien vain, että muut ihmiset puhelevat hänestä. Englannin hallitus on tavattoman kova senlaatuisiin rikoksiin nähden, niin kuin oikein onkin, lausui jälleen Sir Francis Cromarty, se vaatii hindulaisten uskonnollisia tapoja kunniassa pidettäväksi, ja jos teidän palvelijanne olisi pantu kiinni. Entä sitten, Sir Francis? Lausui herra Fogg. Hän olisi tuomittu, olisi kärsinyt rangaistuksen ja sitten kaikessa rauhassa palannut kotimaahansa. En ymmärrä, mitenkä tämä asia olisi voinut viivyttää hänen isäntänsä matkaa. Ja siihen se keskustelu loppui. Yön aikana kulki Junag Gates vuorien poikki, tuli Nassikiin ja kiiti seuraavana päivänä, lokakuun 21., kandeisin tasaisen maakunnan halki. Maa oli hyvin viljeltyä ja täynnä pikkukaupunkeja. Niistä kohoili jokaisesta pagodin minareetti, vastaten eurooppalaisen kirkon kellonjalkoja. Useat pienet joet, godaveryn lisävedet, kostuttivat tätä hedelmällistä maata. Paspartuu oli herännyt. Hän silmäili ympärillensä eikä mitenkään saattanut ymmärtää sitä seikkaa, että hän nyt kulkee hindujen maitse Kreippenin sulan rautatien vaunussa. Tämä tuntui hänestä niin peräti mahdottomalta. Ja täyttä totta se oli sittenkin. Höyryveturi englantilaisen kuljettajan johtamana ja englantilaisilla kivihiilillä lämmitettynä tuprutteli savuansa pumpuli, kahvi, muskotti, neilikka ja pippuriviljelyksille kiemurrellen kierteli höyry palmustoissa, joiden välitse näkyi somia bungaloveja, bambuputkista tehtyjä olkikattoisia majoja, muutamia vihareja, jonkinlaisia autioiksi jääneitä luostareja ja kummallisia temppeleitä, joissa yhä rikkaampina loistavat esiin indialaisen rakennustaiteen suunnattoman monipuoliset koristemuodot. Kauempana silmänkantamattomiin levisi äärettömiä ketoja sekä dsungleja, tiheitä viidakoita, Käärmeineen ja tiikereineen, joita junan vihelykset pelottelivat pakosalle, sekä vihdoin rautaisen radan halkomia aarniometsiä, joissa nousut tyyssijojansa pitävät miettiväisinä katsellen ohikiitävää junaa. Samana aamuna lähdettyään mallikaumin pysäyspaikasta, juna kulki sen onnettoman maakunnan kautta, jossa Kali-nimisen jumalattaren palvelijat niin usein vuodattivat ihmisverta. Vähän matkan päässä siitä kohoili Ellora kummallisine pakodeineen, lähellä sitä kuuluisa Aurungabad, rajun Aurentsevin pääkaupunki, nyt ainoastaan vähäpätöinen paikka eräässä niistä maakunnista, jotka lohkaistiin Nitsamin kuningaskunnasta. Tässä seudussa hallitsi Feringia, Thugien eli kuristajain kuningas. Nämä murhamiehet muodostivat liiton, joka pysyi saavuttamattomissa. Heidän tehtävänänsä oli kuristamalla kuolettaa kaikenikäisiä ihmisiä kuolottaren kunniaksi, vuodattamatta verta ja olipa aika, jolloin kaikkialta löysi ruumiita, kun vähänkin maata kaivoi. Englannin hallitus sai tosin suurissa määrin vähennetyksi näiden murhain lukua, mutta tuo kauhea kuristajain lahko on vieläkin olemassa ja yhä edelleen toimessa. Kello puoli yksi päivällä juna seisahtui Burhampurin pysäyspaikkaan, ja siellä saipas partuu suurella hinnalla ostetuksi itselleen parin lasihelmillä koristettuja babusheja, itämaalaisia tohveleja, jotka hän pisti jalkaansa huomattavan kopeana. Matkustajat söivät hätätään murkinan ja jatkoivat matkaansa Assurkurin asemalle, kuljettuaan hetken aikaa Taptyn vartta, erään pienen joen, joka laskee vetensä Kambeislahteen lähellä Suratia. Mitä hän ajatteli tällä välin Paspartu, hän oli yhä vain luullut, että matka päättyisi bombeihin. Mutta nyt hänen kulkiessaan huimaa vauhtia halki Indiön, hänen ajatuksensa olivat vääntyneet toisaalle. Hän rupesi katsomaan isäntänsä hanketta totisemmalta puolen, hän uskoi vedon todeksi, ja siis että isännän tosiaankin oli tehtävä matkamaan ympäri määrätyssä ajassa, hetkeäkään myöhästymättä. Hän rupesi jo pelkäämään mahdollisia viivytyksiä, esteitä, hän ikään kuin otti osaa vetoon ja kauhistui ajatellessaan, että hänen kelvoton uteliaisuutensa olisi saattanut viivyttää isännän matkaa. Paspartuu ei ollut niin kylmäverinen kuin herra Fogg. Hän luki lukemistaan, kuinka monta päivää jo oli kulunut, kiroili itsekseen junan pysäyksiä ja oli oikein inpetto sydämessään, suutuksissaan isäntäänsä siitä, ettei tämä ollut luvannut palkintoa kuljettajalle. Poika Parka ei tiennyt, että se, mikä oli mahdollista postilaivalla, ei enää käynyt laatuun rautatiellä, missä junan kulku on minuutilleen määrätty. Illan suussa tultiin Sutpourin vuorisolaan, joka erottaa toisistaan Kandeisin ja Bundelkundin maakunnat. Seuraavana päivänä, lokakuun 22. kysäisi Sir Francis Cromarty, mitä kello on, johon paspartuu, vetäen taskustaan vaarin isän aikuisen kellonsa, vastasi sen olevan kolme. Tämä merkillinen kello kävi yhä vain Greenwichin horisontin mukaan, joka oli lähemmä 77 astetta lännempänä. Se jätti kuin jättikin kokonaista viisi tuntia. Sir Francis sanoi nyt, mitä oikea kello on, ja teki Paspartuulle saman muistutuksen, minkä tämä kerran ennen oli saanut fiksiltä kenraali koetti selittää hänelle, että kello on asetettava aina uuden puolipäiväpiirin jälkeen, sillä luonnollistahan on, että mitä idempänä maa, sitä varemmin siellä aurinko nousee, ja että niin muodoin itään päin mentäessä joka päivä lyhenee niin monta kertaa neljä minuuttia, kuin on asteita kuljettu. Mutta vähät paspartuu selityksistä. Kenties tuo itsepäinen ei ymmärtänyt niitä, vai lieneekö ymmärtänytkin, pääasia vain on se, ettei hän ruvennut kelloaan muuttelemaan, ja tuosta viattomasta itsepäisyydestä hän ei saattanut olla haittaa kellenkään. Kello kahdeksan aamulla ja 15 peninkulman päässä Rotalin pysäyspaikasta juna äkkiä pysähtyi keskelle suurta avonaista paikkaa metsässä. Ylt ympärillä oli bungaloveja ja pieniä työväen asunnoita. Junan konduktööri kulki vaunujen sivuitse huutaen. Matkustajat astuvat tässä ulos. Phileas Fogg katsahti Sir Francisiin, joka näytti kummastuneen tästä pysäyksestä keskellä tamarindi- ja kajourimetsää. Paspartuu äimistyön hänkin, riensi ulos ja tultuaan heti kohta takaisin huusi. Monsieur! Jo nyt loppui lappamiset. Mitä sillä tarkoitatte? Kysyi Sir Francis Cromarty. Sitä minä tarkoitan, ettei juna tästä mene mihinkään kenraali astui heti ulos. Phileas Fox seurasi häntä, kiiruhtamatta kumminkaan. Kumpikin kääntyi konduktööriin. Missä ollaan? Kysyi Sir Francis Cromarty. Holbyn kylässä, vastasi konduktööri. Pysähdytäänkö tähän? Pysähdytään, sillä edemmäksi on rautatie vielä keskentekoinen. Keskenkötekoinen. Niin. Tästä on noin 15 peninkulman väli, jossa rautatie ei vielä ole valmis. Allahabadin pysäyspaikasta lähtee juna jälleen. Mutta sanomalehdet hän ovat ilmoittaneet koko tien olevan valmiin. Sanomalehdet ovat erehtyneet, siinä kaikki. Mutta tehän myytte pilettejä bombeista kalkuttaan, virkkoi Sir Francis Cromarty harmistuen. Niin kyllä vastasi kondukteeri, mutta matkustajat tietävät vallan hyvin, että heidän tulee omin neuvoin kulkea Kolbyyn ja Allahabadin väli. Kenraali oli raivoissaan. Paspartuu olisi kernaasti vääntänyt kondukteeriltä niskat nurin, vaikkeihan se hänen syynsä ollut, että rautatie oli keskentekoinen. Isäntänsä ei paspartuu uskaltanut katsahtaakaan. Sir Francis virkkoi herra Fogg, jos suvaitsette, niin miettikäämme, millä tavoin pääsemme Allahabadiin. Mr. Fogg, tässähän on tapahtunut viivytys, josta on silmin nähtävä haitta teille. Ei suinkaan, Sir Francis, se oli ennakolta tietty. Kuinka? Tiesittekö, ettei rautatie? Sitä en, mutta tiesin, että jokin este minua matkallani viimeinkin kohtaisi. Siis ei ole tapahtunut mitään vastenmielistä. Minä olen voittanut kaksi päivää, jotka nyt saan käyttää hyödykseni. Höyrylaiva lähtee kalkuttasta Hongkongin lokakuun 25. päivä puolen päivän aikana. Tänään on vasta 22., siis ennätämme kyllä kalkuttaan. Mitäpäs noin kerrassaan varmaan vastaukseen osasi muuta kuin olla vaiti? Asia oli valitettavasti semmoinen, että rautatien rakennus oli tässä vielä kesken. Sanomalehtien laita on kuin muutamain kellojen, jotka pyrkivät käymään edellä, ne olivat ennen aikojaan ilmoittaneet rautatien olevan valmiin. Suurin osa matkustajista oli tiennyt tämän, ja he olivatkin sen vuoksi heti paikalla palkanneet kaikki ne erilaiset kulkuneuvot, mitä pienessä kylässä oli saatavissa, nelipyöräiset palkikarirattaat, joita vetivät Zebu-nimiset kaksikyttyräiset härät, matkavaunut, jotka olivat näköjään kuin kulkevat pakodit, palankiinit, ponit ja niin edelleen. Mr. Fogg ja Sir Francis kävivät ympäri kylää, mutta eivät enää löytäneet mitään. Minä lähden jalkaisin, sanoi Phileas Fogg. Paspartu, joka samassa oli tullut isäntänsä luo, irvisti hyvin happamesti ja loi silmänsä tohveleihinsa, jotka tosin olivat hyvin kauniit, mutta vallan epämukavat pitkille matkoille jalkapatikassa. Kaikeksi onneksi hän, kuljeksiessaan yksinänsä lähiseuduilla, oli keksinyt jotain ja virkkoi nyt verkalleen. Monsieur luulenpa löytäneeni kulkuneuvon. Minkä niin? Norsun. Sadan askeleen päässä tästä asuu hindu, jolla on norsu. Mennään katsomaan norsua, virkkoi Mr. Fogg. Viiden minuutin kuluttua Mr. Fogg, Sir Francis Cromarty ja Paspartu saapuivat pienen mökin edustalle, jonka vieressä oli korkea aitaus. Mökissä oli hindu ja aitauksen sisällä norsu. Pyynnöstä päästi hindulainen vieraat aitauksen sisään. He saivat katsella eläintä, joka oli kesy ja jonka sen isäntä oli kasvattanut ei rauhalliseksi kuorman vetäjäksi, vaan uliaksi sotaeläimeksi. Sitä varten oli hän ruvennut muodostamaan eläimen itsestänsä lempeätä luonnetta, saattaen sitä vähitellen erääseen raivotilaan, jota hindujen kielellä sanotaan mutsiksi, ja tämä oli saavutettava syöttämällä eläintä kolme kuukautta sokerilla ja voilla. Tällainen mieto ruokinta näyttänee sopimat omalta niin tuiman tarkoituksen saavuttamiseksi, mutta norsujen kasvattajat ovat kumminkin menestyksellä käyttäneet sitä. Kaikeksi onneksi Mr. Foggille oli norsu vielä tuskin päässyt näiden meikain päivän makuunkaan, niin ettei mitään mutsiakaan vielä ollut näkynyt. Kiuni se oli norsun nimi kykeni, niin kuin muutkin sukulaisensa, kulkemaan nopeasti pitkiä matkoja, ja muun puutteessa päätti Phileas Fogg käyttää sitä kulkuneuvonaan. Mutta norsut ovat kalliita elukoita Indiassa, jossa ne alkavat vähetä. Koirakset yksinään kelpaavat sirkustaisteluihin, ja niiden hinta onkin sen vuoksi korkea. Kesyinä ollessaan nämä elukat harvoin lisääntyvät, niin että uusia täytyy hankkia metsästämällä. Niitä hoidetaankin erinomaisella huolella ja kun Mr. Fogg kysyi Hindulta, tahtoiko hän vuokrata elukkaansa, niin tämä jyrkästi kielsi. Herra Fogg tarjosi tuntuvan maksun nimittäin kymmenen puntaa tunnista. Ei kaksikymmentä puntaa. Ei vaikka mitä. Neljäkymmentä sitten. Ei sittenkään. Paspartuu hypähti aina hämmästyksestä sitä korkeammalle, mitä suuremman hinnan isäntä tarjosi. Hindu se vain oli itsettäinen. Ja kumminkin oli tarjottu summa melkoinen. Jos norsu viipyisi 15 tuntia tästä Allahabadiin, niin se jo tuottaisi isännälleen kokonaista 600 puntaa. Phileas Fogg millään muotoa hätäilemättä pyysi silloin saada ostaa norsun ja tarjosi suorastaan tuhatta puntaa. Hindu ei sanonut myyvänsä sitä ollenkaan. Tuon lurjuksen nenään kai haiskahti lihava paisti. Sir Francis Cromarty otti Mr. Foggin syrjään ja pyysi häntä ajattelemaan tarkkaan ennen kuin pitemmälle menisi. Phileas Fogg vastasi, ettei hän ajattelematta tee milloinkaan mitään, että hänellä oli 20 000 puntaa vedossa, että hän välttämättömästi tarvitsi norsua ja että vaikka hänen tulisi maksaa siitä 20-kertainen hinta, hän ottaa sen. Mr. Fogg meni jälleen hindun luo, jonka pienet silmät, vilkkuen ahneudesta, selvästi osoittivat, ettei tässä enää muuta ollut kysymyksenä kuin hinta. Phileas Fogg tarjosi 1200, 1500, sitten 1800, lopuksi 2000 puntaa. Paspartuu, tavallisesti niin punaposkinen, oli nyt kalpeana mielenliikutuksesta. 2000 puntaan suostui hindu viimeinkin revetkööt mun tohvelini tuohon paikkaan. Huudahti paspartuu. Siin on mies, joka osaa vaatia hintaa norsunlihasta. Kauppa tehtiin. Nyt oli vain hankittava matkaopas. Se saatiin helposti. Muuan nuori, ymmärtäväisen näköinen parsilainen tarjoutui oppaaksi. Herra Fox suostui, luvaten hänelle runsaan palkinnon, ja tämä tietysti ei voinut muuta kuin tehdä oppaan kahta vertaa ymmärtäväisemmäksi. Norsu satuloitiin heti. Parsilainen tunsi tarkoin mahun, eli kornakin, norsun ajajan ammatin. Hän pani loimen elukan selkään ja ripusti kummallekin kupeelle jonkinlaiset, tosin hyvin epämukavat istuinkorit. Phileas Fogg maksoi Hindulle pankinseteleissä, jotka hän otti tunnetusta matkalaukustansa. Näytti siltä, kuin ne olisi kiskottu paspartuun sisälmyksistä. Mr. Fogg kutsui Sir Francis Cromartin matkustamaan heidän kanssansa yhdessä Allahabadin pysäyspaikalle asti. Mitäpäs yhden hengen lisäpaino merkitsikään tuolle suurelle elukalle? Ruokavaroja ostettiin Kolbyystä. Sir Francis Cromarty asettui toiseen, Mr. Fogg toiseen koriin. Paspartuu asettui ratsain norsun selkään isäntänsä ja kenraalin välille. Parsilainen kävi niskalle ja niin lähdettiin kello yhdeksän kylästä ja vähän ajan perästä saavuttiin tiheään palmumetsään. Luku 12. Phileas Fogg kulkee matkatovereinensa Indian salojen kautta ja mitä sitten tapahtuu. Opas pysytteli yhä oikealla puolen viitoitettua rautatien linjaa, lyhentääksensä niin paljon kuin mahdollista pitkää matkaa, joka oli heidän edessänsä. Tämä viitoitettu tie mutkitteli sinne tänne, vindias vuorten haaroja kierrellen, eikä kulkenut suoraan, niin kuin Phileas Foggille olisi ollut edullista. Parsilainen, tuntien tarkoin kaikki tiet ja polut, sanoi oikaisevansa parikymmentä peninkulmaa, jos lähdettäisiin suoraan metsän kautta. Muut häneen luottaen suostuivat siihen, Phileas Fogg ja Sir Francis Cromarty istuivat kaulaa myöten kumpikin korissansa, jossa norsun lyhyt askelinen juoksu vatkasi heitä sangen kovasti. Mutta he kärsivät sen oikealla brittiläisellä kylmäkiskoisuudella, he puhelivat peräti vähän, ja tuskin he ylettyivät toisiaan näkemäänkään. Paspartuu ylhäisellä asemallaan välittömästi alttiina joka ainoalle täräykselle, muisti visusti isäntänsä varoituksen ja piti kieltää niin kaukana kurkun puolella kuin mahdollista, sillä helpostihan saattaisi tapahtua, että kieli tällaisessa tärinässä, jouduttuaan hampaiden väliin, jäisi palaa vaille. Lystikäs ranskalainen, milloin kalistuen norsun kaulan puoleen, milloin letkahtain lautasille saakka, teki semmoisia ilmahyppyjä kuin konsanaan klovni nuoralla. Mutta huolimatta siitä oli hän iloisella mielellä, nauroi kesken lohenhyppyjänsä ja otti tuon tuostakin taskustaan palase sokeria, jonka viisas kiuni sieppasi kärsällään, hetkeksikään juoksuansa tauottamatta. Kahden tunnin kuluttua pysähdyttiin levähtämään. Sammutettuaan ensin janonsa läheisestä ropakosta elukka rupesi syömään puunoksia ja pieniä pensaita. Sir Francis Cromarty ei moittinut ollenkaan tätä pysähdystä hän oli rikki runneltu. Mr. Fogg puolestaan oli yhtä pirteä kuin olisi vastikään noussut pehmoiselta vuoteeltaan. Hän mahtaa olla raudasta. Virkkoi kenraali katsellen häntä ihmeissään. Teräksestä hän on, vastasi Paspartuu, valmistellen suurusta. Puolen päivän aikana antoi opas lähtömerkin. Maa kävi yhä korkommaksi. Isompia metsiä seurasivat vähemmät horhot, joissa kasvoi tamarindeja ja vaivaispalmuja, laveat, kuivat kankaat, täynnä pensaita ja syöniittikallioita. Tässä osassa yläbundelkundia, jossa harvoin matkustajia liikkuu, asuu hurjamielainen väestö, karaistu hindujen uskonnon hirveimmissä menoissa. Englantilaiset eivät olleet voineet täydellisesti vahvistaa valtaansa tässä maakunnassa. Yhä siellä vieläkin rajahit vallitsevat saavuttamattomissa tyyssioissansa vindias Useampia kertoja nähtiin joukottain hurjia hinduja, jotka osoittivat uhkaavia liikkeitä, huomatessaan nopeakulkuisen elukan kiitämistä. Mutta parsilainen vältteli heitä niin paljon kuin mahdollista, arvellen, ettei heihin ole hyvä puuttua. Metsän eläimiä nähtiin sinä päivänä hyvin vähän, tuskin muita kuin joitakuita apinoita, jotka mennä huippivat pakoon, kimmurellen ja irvistellen senkin seitsemään sorttiin, ja sekös oli paspartuun mielestä hauskaa. Yksi seikka, paitsi useampia muita, antoi hänelle paljon miettimisen aihetta. Mihinkäs Mr. Fog panee norsun, kun tästä kerran kunnialla on päästy Allahabadiin? Ottaako hän sen mukaansa? Mahdotonta, Ensin se maksoi niin suunnattoman paljon ja sitten vielä pitäisi maksaa siitä kuljetuspalkkaa, keppikerjeläiseksi hän semmoisesta tulee paikalla. Nyyköhän sen vai päästääkö vapaaksi metsään? Tuo arvoisa elukka ansaitsisi kyllä kaikkea kunnioitusta. Jos Mr. Fogg ottaisikin ja lahjoittaisi sen hänelle, Paspartuulle, niin mitä hän ihmettä hän sillä tekisi? Tuommoiset ajatukset ne lakkaamatta liitelivät ranskalaisen päässä. Kello kahdeksan illalla oli päästy toiselle puolelle Vindias vuorten pääselännettä, ja matkamiehet pysähtyivät pohjoisen rinteen juurella erääseen hajonneeseen bungaloviin. Tänä päivänä oli kuljettu noin 25 peninkulmaa, ja yhtä paljon oli vielä jäljellä Allahabadin pysäyspaikalle. Yö öö oli viileä. Bungalovin sisälle laittoi parsilainen kuivista oksista valkean, ja lämpö tuntuikin erittäin suloiselta. Illallinen valmistettiin mukaan otetuista eväistä, ja matkailijat söivät suurella ruokahalulla, niin kuin ainakin nälkäiset ja matkasta uupuneet. Puhelu, joka alkoi muutamilla lyhyillä lauseilla, loppui koviin kuorsaamisiin. Opas valvoi kiunin ääressä, joka nukkui seisoallaan pääpuun oksalla. Mitään erinomaista ei yön kuluessa tapahtunut. Hiljaisuutta häiritsi tosin tuon tuostakin kamala tiikerin ja pantterin kiljunta, ja niihin sekaantui apinain älinä. Mutta siihenpä ahnaiden petojen uhkaukset päättyivätkin, bungalovin vieraihin ne eivät yrittäneetkään kajoamaan. Sir Francis Cromarty makasi raskaasti kuin urhoollinen sotilas konsanaankin uuvuttuansa. Paspartuu makasi rauhattomasti ja teki unissaan tuon tuostakin kuperkeikkoja. Herra Fogg puolestaan makasi niin levollisesti kuin olisi ollut omassa hiljaisessa talossaan Saville Rovin varrella. Kello kuusi aamulla lähdettiin jatkamaan matkaa. Opas toivoi pääsevänsä Allahabadiin samana iltana. Herra Fokkilta menisi siis ainoastaan osa niistä 48 tunnista, jotka hän oli voittanut tähän saakka. Nyt laskeuttiin Vindias vuorten viimeisiltä pengerryksiltä. Kiuni oli jälleen alkanut nopean juoksunsa. Puolen päivän aikana opas kiersi Kallenger nimisen kaupungin, joka oli Kanin, Gangeen lisäjoen, varrella. Hän vältti aina asuttuja seutuja, pitäen turvallisempana kulkea autioita kankaita myöten, jotka tietävät ensimmäisiä vietteitä mahtavan laajaan jokilaaksoon. Allahabadin pysäyspaikkaan ei ollut täyttä kahtatoistakaan peninkulmaa koilliseen päin. Pysähdyttiin levähtämään banaanipuiden juurelle, joiden hedelmät, yhtä terveelliset kuin leipä ja yhtä mehuisat kuin kerma, kuten matkustajat sanovat, maistuivat matkamiehille varsin meikiltä. Kello kahden aikana tultiin hyvin tiheään metsään, jota oli kestävä monta peninkulmaa. Opas katsoi parhaaksi kulkea tiheän metsän kautta. Tähän saakka ei ollut matkustajia kohdannut mikään este ja matka näytti päättyvänkin onnellisesti, mutta äkkiä norsu kävi rauhattomaksi ja pysähtyi. Kello oli silloin neljä. Mikäs nyt? Kysäisi Sir Francis Cromarty kurottain päätään korista. En tiedä, herra Upseeri, vastasi parsilainen, kuunnellen omituista melua, joka läheni tiheän lehti ja oksaseinän lävitse. Tuokion kuluttua melu kävi selvemmäksi. Siitä saattoi jo erottaa kaukaa ihmisten laulua ja vaskitorven ääniä. Paspartu kuunteli hengitystään pidättäen. Mr. Fogg odotteli maltillisesti sanaakaan sanomatta. Parsilainen hyppäsi maahan, sitoi elukan puuhun ja juoksi metsään. Hetkisen kuluttua hän palasi jälleen. Se on Braminien juhlakulkue, hän sanoi. He tulevat tänne päin. Meidän tulee olla piilossa, jos suinkin mahdollista. Opas päästi norsun puusta, talutti sen viidakkoon ja pyysi, etteivät herrat millään muotoa astuisi alas. Itse hän oli valmiina nousemaan norsun selkään, jos tulisi tarvis lähteä pakoon. Hän uskoi kumminkin hartaiden kulkijain menevän ohitse heitä huomaamatta, sillä tiheä lehdikko kätki heidät kokonaan. Räikeät sävelet lähenivät lähenemistään. Yksitoikkoiset äänet sekaantuivat rumpujen ja symbaalien soittoon. Pian näkyi juhlakulkueen etupää noin 50 askeleen päässä. Oksain välitse he helposti erottivat tämän uskonnollisen juhlakulkueen omituiset jäsenet. Ensimmäisessä rivissä kulkivat papit pitkissä komeissa vaatteissa ja mitrat päässä. Heidän ympärillään kulki miehiä, vaimoja ja lapsia laulaen jonkinlaista ruumisvirttä, jota yhtä pitkään väliaikain perästä keskeyttivät tamtamrummut ja symbaalit. Heidän perässään kulkivat rattaat, jonka puolat ja kehät olivat kuin käärmeistä kokoon kiedotut. Rattailla, joita oli vetämässä kaksi paria kalliilla loimilla koristettuja tsebuhärkiä, oli hirveän näköinen kuvapatsas. Sillä oli neljä kättä, ruumis maalattu mustanpunaiseksi, silmät rajut, tukka pörheä, kieli riipuksissa suusta, huulet punaiset. Kaulassa oli koristus, joka oli tehty pääkalloista, vyötä isillä vyö poikkihakatuista käsistä. Patsas oli pystyssä ison, päättömän jättiläisen hartioilla. Sir Francis Cromarty tunsi tämän kuvapatsaan. Se on jumalatar Kali, kuiskasi hän rakkauden ja kuoleman jumalatar kuoleman olkoon menneeksi, vastasi Paspartuu hiljaa, mutta rakkauden ei koskaan, tuommoinen vanha akan kränä. Parsilainen viittasi häntä olemaan vaiti. Kuvan ympärillä kulki vääntelehtien ja kiemurellen joukko vanhoja fakireja, hurjamielisiä kiikolaisia, kasvot maalattuina, ruumiit täynnä ristinaarmuja, joista verta tippui, oikeita pirun riivaamia olentoja, jotka vielä tänäkin päivänä heittäytyvät hindulaisjuhlissa Jukkernautin epäjumalan vaunujen alle. Niiden perässä kulki muutamia bramiineja kalliisti kirjatuissa itämaisissa puvuissa taluttaen naista, joka tuskin jaksoi jalkojansa liikutella. Tämä nainen oli nuori ja valkoihoinen kuin eurooppalainen. Pää, kaula, hartiat, kasvot, kädet ja varpaat olivat täynnä jalokiviä, kaulavitjoja, korvarenkaita ja sormuksia. Kultakuteiseen, hienoon musliinivaippaan, joka oli hänen yllään, kuvautuivat selvästi hänen vartalonsa piirteet. Tämän nuoren naisen perässä kulki silmää loukkaavana vastakohtana vartioita, paljastetut säilät kädessä ja pitkät damaskoidut pistolit vyöllä, kantain paareilla ruumista. Siinä oli vanhan ukon ruumis, puettu rajahin kalliiseen pukuun, helmillä kirjaitu turbaani päässä, niin kuin eläissäänkin, ja yllä silkillä ja kullalla kirjattu vaippa, vyötäisillä timanteilla koristettu kasmirivyö ja vieressään komeat indialaisen ruhtinaan aseet. Sitten kulki soittoniekkoja ja viimeiseksi koko joukko hurjamielisiä, joiden kirkuna tuon tuostakin voitti torvien ja rumpujen huumaavan pauhinan. Sir Francis Cromarty katseli kaikkea tätä surullisin silmin ja virkkoi oppaalle. Se on satti. Parsilainen nyykäytti päätään myönnytykseksi ja pani sormen huulilleen. Pitkä juhlakulkue astui verkalleen eteenpäin ja vähän ajan perästä olivat viimeisetkin rivit kadonneet metsään. Vähitellen lakkasi laulun ääni, kaukaa kajahteli vielä muutamia räikeitä ääniä, mutta pian vallitsi syvä hiljaisuus ympärillä. Phileas Fogg oli kuullut Sir Francis Cromartin äsken lausuman sanan, ja heti, kun juhlakulkue oli kadonnut näkyvistä, hän kysäisi. Mitä se satti on? Sutti on ihmisuhraus, Mr. Fogg, vastasi kenraali, ihmisuhraus, joka kumminkin tapahtuu vapaaehtoisesti. Nainen, jonka äsken näitte, poltetaan huomenna päivän koittaessa. Voi konnia, voi! kiljaisi paspartuu suutuksissaan. Entä ruumis? Se oli ruhtinaan hänen miesvainajansa, joka oli itsenäinen ruhtinas pundelkundissa, vastasi opas. Mitenkä? Kysäisi Phileas Fogg, osoittamatta kumminkaan mitään liikutusta äänessään. Onko Indiassa vielä tuommoisia verisiä tapoja? Eivätkö englantilaiset ole saaneet niitä hävitetyiksi? Suurimmassa osassa Indiaa, vastasi Sir Francis Cromarty, tuommoiset uhraamiset eivät enää ole tapana. Mutta näihin salomaihin emme voi mitään vaikuttaa, varsinkaan tähän Bundelkundin alueeseen. Koko pohjoisosa Vindiasvuoristoa on edelleenkin alituisten murhain ja ryöstöjen näyttötantereena. Voi tuota poloista. Jupisi paspartuu mennä elävänä roviolle. Roviolle, niin, liitti kenraali, ja jos hän jäisi eloon, niin tuskin saatatte kuvailla mielessänne, mihin viheliäiseen tilaan hän joutuisi. Hiukset ajettaisiin hänen päästään, ruokaa ei hänelle annettaisi kuin jokunen kahmalollinen riisiä, hän tulisi hyljetyksi, häntä pidettäisiin saastaisena olentona, ja viimein hän kuolisi jossakin nurkassa kuin kapinen koira. Tieto niin hirveästä tulevaisuudesta pakottaakin monet antaumaan poltettaviksi paljoa useammin kuin uskonnollinen hurjamielisyys. Joskus kumminkin on uhri täysin vapaaehtoinen ja hallituksen täytyy ryhtyä koviin toimiin sen estämiseksi. Muutama vuosi sitten asuessani Bombeissa tuli kerran nuori leski kuvernöörin luo ja pyysi, että hänen sallittaisiin kuolla samalla roviolla, jossa hänen miehensä ruumis oli poltettava kuvernööri tietysti ei suostunut moiseen pyyntöön. Leski läksi kaupungista ja pakeni erään itsenäisen rajahin luokse, jossa hänen tahtonsa täytettiin. Kenraalin puheen aikana oli opas usean kerran pudistellut päätänsä ja kenraalin vaiettua hän virkkoi. Huomispäivän uhri ei suinkaan ole vapaaehtoinen. Mistä sen tiedätte? Kysäisi Sir Francis. Tuon jutun tietää Bundelkundissa joka mies, vastasi opas. Mutta eihän vaimo parka näkynyt tekevän vähäkään vastarintaa, huomautti Sir Francis. Se tuli siitä, että hän oli saatettu huumauksiin hampun ja oopiumin savulla. Minne häntä nyt viedään? kysyi Sir Francis. Pilain pagodiin, kahden peninkulman päähän tästä, siellä hän on oleva viimeisen yönsä. Ja milloin uhraus tapahtuu? Huomenna aamun hämärissä. Opas talutti norsun ulos tiheästä viidakosta ja nousi jälleen sen niskaan. Hän yritti jo omituisella vihelyksellä saada sitä juoksemaan, mutta Mr. Fogg pysäytti hänet ja käännyttyään Sir Francis Cromartin puoleen sanoi. — Jospa pelastaisimme tuon vaimon. — Pelastaisimme, Mr. Fogg, niinkö? huudahti kenraali. Minulla on vielä jäljellä 12 tuntia. Saatanhan ne käyttää siihen. Mutta teilläpä on hyvä sydän, sanoi Sir Francis. Joskus vastasi Phileas Fogg yksinkertaisesti, silloin, kun minulla on paljon aikaa. Luku 13, Paspartuu huomaa vieläkin todeksi sananlaskun, rohkea rokan syö. Ehdotus oli uskallettua, täynnä vaikeuksia, kenties mahdotonkin panna toimeen. Mr. Fogg pani siinä alttiiksi henkensä tahi ainakin vapautensa ja luonnollisesti myös aikeittensa tyhjiin raukeamisen vetonsa, mutta yhtä kaikki hän ei epäilyt. Muuten hän sai kenraalista rohkean apulaisen. Paspartuu puolestansa julisti olevansa kokonaan herrain käytettävänä. Isännän ehdotus kiihotti suuresti hänen mieltänsä. Hän näki nyt, että jääkuoren alla sykki sydän, liikkui sielu. Oikein hän mielistyi Phileas Foggiin. Jäljellä oli ainoastaan parsilainen. Mille puolelle hän asiassa kallistuu? Kenties hän pitää hindujen puolta. Tahi jollei hän suorastaan tahdo olla avullisena, niin oli ainakin vakuutus saatava hänen puolueettomuudestaan. Sir Francis kääntyi suoraan hänen puoleensa ja kysyi, mitä hän aikoi tehdä. Herra Upseeri, vastasi opas, minä olen parsilainen, ja tuo vaimo on parsilainen hänkin. Käskekää, minä tottelen. Oikein, opas. Virkkoi herra Fogg. Mutta muistakaa visusti, jatkoi parsilainen, emme ainoastaan pane alttiiksi henkeämme, vaan meitä odottavat hirmuiset rangaistukset, jos joudumme kiinni. Ajatelkaa sitä. Se on ajateltu, vastasi Mr. Fogg. Minun mielestäni ei meidän käy ryhtyminen toimeemme ennen yötä. Sitä minäkin, vastasi opas. Hindu kertoi nyt lähempiä tietoja uhrista. Vaimo oli ollut syntyjään Hindu, kuuluisa kauneudestaan, parsilaislahkoa, rikkaan kauppiaan tytärbombeista. Hän oli siellä saanut täydellisen englantilaisen kasvatuksen, ja hänen tavoistaan ja opistaan päättäen olisi luullutkin häntä eurooppalaiseksi. Hänen nimensä oli Auda. Vanhempainsa kuoltua hänet naitettiin väkisin pundelkundin rajahille. Kolmen kuukauden kuluttua hän jäi leskeksi. Peläten kohtaloa, joka häntä odotti, hän pakeni, mutta otettiin kiinni ja rajahin sukulaiset, joille oli etua hänen kuolemastansa, jättivät hänet täten uhrattavaksi, eikä hän näyttänyt voivan välttää kuolemaa. Tämä kertomus se vain vahvisti Mr. Foggin ja hänen seuralaistensa jaloa päätöstä. Opas määrättiin ohjaamaan norsua niin lähelle pilajin pakodia kuin mahdollista. Puolen tunnin kuluttua pysähdyttiin viidakkoon, 500 askeleen päähän pakodista, jota tosin itseään ei näkynyt, mutta josta hurjamielisten huudot kuuluivat varsin selvään. Nyt pidettiin neuvoa, miten olisi päästävä uhrin luo. Opas tunsi tämän pilajin pagodin ja vakuutti nuoren lesken olevan nyt siellä sulkeissa. Pääsisikö sinne ovesta sisään, koko joukon ollessa unen huumauksissa, vai olisiko seinä puhkaistava? Tätä ei voitu ratkaista, ennen kuin oli päästy paikalle. Varmaa oli ainakin se, että pelastus oli toimeenpantava yön aikana ennen aamun koittoa, sillä silloinhan poloinen viedään uhrattavaksi ja silloin ei häntä enää voi mikään ihmisvoima pelastaa. Mr. Fogg ja hänen matkatoverinsa odottivat yön tuloa. Kello kuusi illalla, jolloin pimeys peitti maan, he päättivät lähteä tutkimusretkelle. Fakirien huutoja ei enää kuulunut. Tapansa mukaan, niin kertoi parsilainen, juovuttavat he nyt itsensä hännillä, hamppuliuoksen sekaisella opiumilla, ja saattaisihan olla mahdollista päästä heidän keskusta itsensä hamaan temppeliin saakka. Parsilainen kulki muiden etunenässä ääneti metsän kautta. Kymmenen minuuttia hiivittyään puiden välitse he saapuivat erään pienen joen rannalle, johon näkyi halkopino, valaistu rautapylväiden päihin asetetuilla palavilla hartsipaloilla. Siinä oli rovio laitettu kalliista santelipuusta ja valeltu hyvänhajuisella öljyllä. Roviolla oli rajahin balsamoitu ruumis, joka oli poltettava yhdessä hänen leskensä kanssa. Sadan askeleen päässä roviosta kohosi pagodi, jonka minareetit näkyivät tummain latvain ylitse. Tänne näin. Virkkoi opas matalalla äänellä. Ja entistä varovammin hiipi hän heinikossa, muita johdattaen hiljaisuutta ei häirinnyt muu kuin tuulen humina puiden oksissa. Opas pysähtyi avoimen paikan ääreen, johon muutamat hartsisoitot levittivät valoansa. Maassa makasi ympäriinsä huumaavasta opiumista pyörtyneitä ihmisiä. Tuo kaikki näytti taistelutanterelta, joka on täynnä kaatuneita. Miehet, naiset, lapset kaikki makasivat sikin sokin. Muutamilta kuului silloin tällöin körinää. Kauempana puiden välitse näkyi, kumminkin hyvin epäselvästi, tilajin pagodi. Mutta oppaan suureksi ihmeeksi näkyi ovella tulisoihtujen himmeässä valossa rajahin sotamiehiä vartioimassa, miekat paljaina. Kultavaa myöskin oli, että papit valvoivat temppelin sisässä. Parsilainen ei mennyt kauemmaksi. Hän näki mahdottomaksi päästä oven kautta temppelin sisään ja vetäysi sen vuoksi takaisin seuralaistensa kera. Phileas Fogg ja Sir Francis Cromarty olivat hekin huomanneet, ettei täältä päin ollut yrittämistäkään. He pysähtyivät ja puhelivat hiljaa keskenään. Odotetaan, sanoi kenraali, kello on vasta kahdeksan, kenties vartijat nukkuvat hekin. Saattaapa olla, sanoi parsilainen. Kaikki istahtivat puun juurelle odottamaan. Aika tuntui pitkältä. Opas läksi tuon tuostakin metsänrinteelle tarkastelemaan. Rajahin vartijat pysyivät valveilla tulisoihtujen loimossa, ja heikko valo kuusi temppelin akkunoista. Odotettiin hamaan puoli yöhön. Asema ei muuttunut, ei vartijain valppauskaan. Nähtävästi he eivät olleet saaneet hängiä. Senpä tähden oli nyt keino keksittävä, miten saisi seinään aukon, josta temppelin sisään pääsisi. Tieto oli vain saatava, valvoivatko papit uhrin ääressä yhtä huolellisesti kuin sotamiehet temppelin portilla. Keskusteltiin vielä Kotvanen. Sen jälkeen opas ilmoitti olevansa valmis lähtemään. Mr. Fogg, Sir Francis ja Paspartuu seurasivat häntä. Pitkän kierroksen tehtyänsä he lähenivät pagodia vastaiselta puolen. Kello puoli yksi yöllä he tulivat ketään kohtaamatta muurin juurelle. Tällä puolella ei ollut yhtään vartijaa, eikä siellä ollut yhtään akkunaakaan eikä ovea. Yö oli pilkkopimeä, kuu, joka oli viimeisessä neljänneksessä, oli peittynyt synkkiin pilviin. Korkeat puut tekivät pimeyden vielä mustemmaksi. Mutta ei siinä kyllin, että oli tultu pakodin seinän luokse, siihen oli vielä aukko tehtävä, eikä jalomielisillä pelastajilla ollut siihen tarpeeseen muita aseita käytettävinänsä kuin linkkuveitsiä. Onneksi oli kumminkin seinä tehty osaksi tiilistä, osaksi laudoista, ja tuommoisen seinän läpi ei ole vallan vaikea tunkeutua. Kun vain yksi tiili saadaan irti, lähtevät muut helposti perässä. Ryhdyttiin työhön niin hiljaa kuin mahdollista. Parsilainen ja Paspartu kumpikin tahollaan koettivat kaikin voimin irroittaa tiilikiviä saadakseen kahden jalan suuruista aukkoa. Työ edistyi nopeaan, mutta äkkiä kuului huuto temppelin sisästä ja pian vastattiin siihen ulkopuolelta. Paspartuu ja opas taukosivat työstään. Oliko kukaan huomannut heidät ja antanut hälytysmerkkiä? Tavallisin varovaisuus käski heitä peräytymään, ja niin he tekivätkin yhdessä Phileas Foggin ja Sir Francis Cromartin kanssa. He kyykistyivät maahan, odottivat, kunnes voivotushuudot, jos ne nimittäin semmoisia olivatkaan, taukoaisivat, ja olivat sitten jälleen valmiit jatkamaan työtänsä. Mutta voi kovaa onnea! Vartioita ilmaantui tällekin puolelle pagodia. Mahdotonta on sanoin selittää sitä harmia, mitä nuo neljä miestä tunsivat nähtyänsä työnsä jääneen kesken. Koska he nyt eivät enää pääse uhrin luo, niin millä keinoin he voivat hänet pelastaa? Sir Francis pureskeli suutuksissaan kynsiänsä, paspartuu oli ihan vimmassa, niin että opastöön tuskin jaksoi hillitä häntä. Fog oli kylmäverinen kuin ennenkin, eikä osoittanut tunteitansa. Nyt ei liene enää muuta neuvoa kuin lähteä pois, sanoi kenraali matalalla äänellä. Eipä lienekään, myönsi opas. Malttakaa, sanoi Fogg. Ennätän hän, jos olen All Ahabadissa huomenna ennen puoliyötä. Mutta toivotteko sitten vielä jotain? Kysyi Sir Francis Cromarty. Parin tunnin kuluttua rupeaa aamu hämärtämään ja... Sattuma auttaa meitä kenties viimeisessä tuokiossa. Kenraali olisi tahtonut lukea Phileas Foggin ajatukset hänen silmistään. Mitähän hän oikeastaan arvelee, tuo kylmä englantilainen? Vai aikooko hän rovion ruvetessa palamaan hyökätä esiin ja temmata nuoren naisen pois armottomain pyövelien käsistä? Se olisi ollut sulaa hulluutta ja kukapa takasi, ettei hän ollut tosiaankin hullu. Sir Francis Cromarty suostui kumminkin odottamaan kauhean tapauksen loppua. Opas ei antanut seuralaistensa kumminkaan jäädä tälle paikalle vaan saattoi heidät metsän aukon etupuolelle. Sieltä he puiden suojasta näkivät makaavien ryhmät. Paspartu, joka oli kiivennyt puun ylimmälle oksalle, hautoi erästä ajatusta, joka ensin oli salamana sävähtänyt hänen mieleensä ja nyt oli juurtunut hänen aivoihinsa. Ensin hän oli sanonut itselleen, mikä hulluus. Mutta nyt hän arveli, mutta miksipä ei. Keino kuin keino, kenties ainoakin, ja sitten tuollaiset hupsut tuolla. Paspartuu ei kumminkaan ilmaisut ajatustansa, vaan liukui käärmeenä oksia myöten alas, jotka taipuivat hamaan maahan asti. Hetket kuluivat ja pian osoittivat moniaat vaaleat juovat itäisellä taivaalla päivän koittavan. Syvä pimeys kumminkin vallitsi vielä. Tämä oli juuri tuo kovan onnen hetki. Yleinen melu nousi makaavien joukossa, hervottomat heräsivät henkiin jälleen. Tantamrummut rämisivät. Laulut ja huudot alkoivat uudelleen. Hetki oli lyönyt, jona poloisen oli kuoleminen. Pagodin portit aukenivat. Kirkas valo loisti sieltä. Mr. Fogg ja Sir Francis Cromarty näkivät nyt selvästi uhrin, joka oli kirkkaasti valaistuna ja jota kaksi pappia talutti ulos. Heistä näytti kuin olisi poloinen toipuneena huumauksestansa vaistoperäisellä puolustuksen tunnolla koettanut päästä irti pyöveliensä käsistä. Sir Francisin sydän tykytti kovasti, ja kun hän suonenvetoisesti tarttui Phileas Foggin käteen, tunsi hän avatun veitsen hänen kädessään. Nyt läksi joukko liikkeelle. Nuori ruhtinatar oli jälleen vaipunut horroksiin hampun savun vaikutuksesta. Hän kulki fakirien välissä, jotka uskon vimmassa huutaen ja kirkuen seurasivat häntä puhellen uskonnollisista asioista. Phileas Fogg ja hänen seuralaisensa hiipivät hiljaa kansanjoukon jäljessä. Kahden minuutin kuluttua tuli joukko mainitun pienen joen rannalle ja pysähtyi noin 50 askeleen päähän roviosta, jolla rajahin ruumis oli. Hämärässä he erottivat uhrin, joka aivan hervotonna virui puolisonsa ruumiin vieressä tulisoihtu pistettiin rovion ääreen ja öljyllä valellut puut leimahtivat heti tuleen. Tässä tuokiossa oli Sir Francisilla ja oppaalla täysi tekeminen pidellessään kiinni Phileas Foggia, joka hurjan rohkeana tahtoi rynnätä roviolle. Phileas Fogg pääsikin jo irti heidän käsistään, mutta silloinpa näky muuttui. Kuului kauhistuksen huuto ja koko kansanjoukko lankesi hädissänsä kasvoilleen maahan. Eihän vanha raja ollutkaan kuollut, sillä tuoltahan hän näkyi äkkiä nousevan, nostavan nuoren ruhtinattaren syliinsä ja aaveena astuvan alas roviolta, savun keskusta itse, joka teki hänet niin kamalan näköiseksi. Fakirit, sotamiehet, papit, kaikki olivat kauhistuksissansa maassa suullaan, uskaltamatta nostaa silmiänsä tuohon ihmeiden ihmeeseen. Uhri lepäsi tajutonna kantajansa lujilla käsivarsilla, eikä näkynyt painavan siinä ollenkaan. Mr. Fogg ja Sir Francis olivat asemillaan. Parsilainen oli kumartunut ja Paspartuu oli kai hänkin hämmästynyt. Kuolleista herännyt tuli sillä tavoin sille paikalle, jossa Herra Fogg ja Sir Francis Cromarty seisoivat ja virkkoi hätäisesti. Pillit pussiin. Se oli Paspartuu itse. Paspartuu se oli hiipinyt roviolle savun tuprutessa. Paspartuu se oli nuoren rouvan temmaisut kuoleman kidasta. Paspartuu se oli, yhä rohkeasti yritystään jatkaen, kulkenut hämmästyneen kansanjoukon keskusta itse. Seuraavassa silmänräpäyksessä katosivat kaikki neljä metsään, ja norsu kiidätti heidät kovaa vauhtia pois. Mutta huudot ja kiljunnat jopa luotikin, joka lävisti Mr. Foggilta hatun, osoittivat, että pako oli huomattu. Palavalla roviolla näet oli sittenkin jäljellä vanhan rajahin ruumis. Papit toipuneina hämmästyksestään olivat huomanneet, että heidän uhrinsa oli rohkealla tavalla ryöstetty heiltä pois. Suoraa päätä he olivat juosseet metsään, sotamiehet perässä. Oli ammuttu muutamia pyssynlaukauksia, mutta täyttä neljä kiitivät naisen ryöstäjät tiehensä ja olivat pian päässeet ulommaksi luotien ja nuolten kantamaa. Luku 14, Phileas Fogg kulkee ihanan gangien laakson kautta katsahtamattakaan siihen. Pelastus oli onnistunut. Tunnin aikaa vielä jälkeenpäin nauratti paspartuuta tämä vikkelä menestys. Sir Francis Cromarty oli puristanut tuon uljaan pojan kättä. Herra Fogg oli sanonut hänelle, vel. Well. Hyvin. Ja tuo sana hänen suussansa merkitsi erinomaisen korkeata hyväksymistä. Tähän oli Paspartuu vastannut, että kunnia koko tästä asiasta tulee hänen isännällensä. Hänelle Paspartuulle se oli muka ollut vain tuommoinen hassu päähänpisto, ja oikein sydämen pohjasta hän nauroi ajatellessaan, että hän, Paspartuu, entinen nuoralla tanssija, entinen palokunnan kersantti, oli ollut viehättävän naisen miehenä, balsamoituna indialaisena ruhtinaana. Nuori Indiatar ei vieläkään tiennyt, mitä oli tapahtunut. Villavaippoihin kiedottuna hän makasi toisessa istuinkorissa. Norsu tarkan oppaan ohjaamana kulki kovaa vauhtia vielä pimeän metsän kautta. Tunnin kuluttua siitä kuin oli pilajin pakodilta lähdetty, saavuttiin suunnattoman suurelle leikalle. Kello seitsemän pysähdyttiin lepäämään. Ruhtinatar makasi yhä vielä horroksissaan. Opas antoi hänelle vähän vettä, johon oli sekoitettu pari pisaraa konjakkia, mutta opiumin vaikutus kesti yhä vieläkin jonkun aikaa. Sir Francis Cromarty, joka tiesi, mitä hampunsavu vaikuttaa, ei ollut ensinkään levoton hänen tähtensä. Mutta vaikkei hän ollut rauhaton nuoren ruhtinattaren toipumisesta, niin ajatus hänen tulevaisuudestaan ei sallinut hänen olla levollisena. Hän sanoi suoraan Phileas fokille, että jos ruhtinatar jää Indiaan, niin hän jälleen joutuu pyöveliensä käsiin. Näitä pirun riivaamia olentoja oli kaikkialla Indiassa, ja kaiketikin he, olkoon poliisi kuinka valpas tahansa, saavat uhrinsa jälleen valtoihinsa, jollei marrasissa, niin bombeissa, ellei siellä, niin kaukuttassa. Sir Francis kertoi asiata todistaakseen samanlaisen seikan, joka oli tapahtunut joku aika sitten. Hänen mielestänsä tuo nuori nainen ei ollut turvassa ennen kuin ulkopuolella Indiön nientä. Phileas Fogg sanoi panevansa nämä tiedot visusti muistiinsa. Kello kymmenen ilmoitti opas, että nyt oli tultu Allahabadin pysäyspaikalle. Sieltä alkoi jälleen rautatie, jota myöten vuorokaudessa pääsee Allahabadista kalkuttaan. Phileas Fogg ennättää siis oikeaan aikaan höyrylaivalle, joka seuraavana päivänä lokakuun 25. kello 12. päivällä oli lähtevä Hongkongiin. Ruhtinatar nostettiin erityiseen huoneeseen pysäyspaikalla. Paspartuu lähetettiin ostamaan tarpeellisia kapineita, niin kuin vaatteita, saaleja ynnä muuta, mitä vain löytäisi. Rahoja hän ei saa säästää, niin sanoi isäntä. Paspartuu läksi heti ulos ja juoksi katuja pitkin ylös ja alas ol Ahabad, se on Jumalan kaupunki, on pyhimpinä pidettyjä paikkoja Indiassa, se, kun on rakennettu kahden pyhän virran, Gangeen ja Tsungnan, yhdyntäpaikalle. Näiden virtain varsille tekevät hurskaat ihmiset toivioretkiä kaikilta haaroin niemimaata. Muutoin kertoo Taru Gangeen lähteen olevan taivaassa, josta Brahma on sen armossansa pannut juoksemaan maahan. Ostoksia tehdessään oli Paspartu ennättänyt katsella kaupunkia, joka ennen oli suojattu komealla, nyt valtion vankilaksi muutetulla linnoituksella. Nykyään ei siinä enää harjoiteta kauppaa eikä mitään teollisuutta, vaikka se ennen muinoin oli ollut kuuluisa kauppa ja tehdaskaupunki. Paspartu, joka turhaan oli hakenut muotimakasiinia, ikään kuin olisi luullut kävelevänsä Lontoossa Regent Streetillä muutaman askeleen päässä Farmer et Companystä, ei saanut haluamiansa kapineita, Skotlannin kankaista leninkiä, suulta vaippaa ja komeata saukonnahkaista kappaa muualta kuin eräältä hävyttömältä juutalaiselta, jolle hänen täytyi maksaa 75 puntaa siitä. Kaupat tehtyänsä hän kumminkin palasi riemuissaan pysäyspaikalle. Missis Auda oli ruvennut toipumaan. Pilajin pappien aikaansaama huumaus haihtui haihtumistaan, ja hänen kauniisiin silmiinsä palasi jälleen koko ihanuudessaan hindulainen sulous. Kuningas ja runoniekka USAF Uddaul ylistelee Ahmehnakaran kuningattaren suloja tällä tavalla. Hänen loistavat hiuksensa, kahtia jaetut, verhoavat hänen hentojen, valkoisten, terveydestä loistavain poskiensa soinnukkaita piirteitä. Hänen kiiltomustat kulmansa kaareilevat kuni kaman, rakkauden Jumalan, jousen kaari, ja hänen pitkäin sirkkisten silmäripsiensä alla, suurten kirkkaiden silmäen mustasta teräksestä heijastuu, kuni Himalajan pyhistä järvistä, taivaallinen, puhdas valo. Siroina, tasaisina, lumivalkoisina kiiltävät hänen hampaansa hymyhuulten välissä kuni kastepisarat granaattikukan puoleksi puhjenneessa terässä hänen pienoiset soreat korvansa piirteiltään säännölliset, hänen punertavat kätösensä, hänen pienet, somat jalkansa, hennot kuni lootoskukan umppu, kimaltelevat ihanimmista siilonin helmistä, komeimmista kolkonnan timanteista. Hänen solakka, yhden käden täyttämä vyötäisensä enentää kauneutta hänen pyöreän lanteittensa muodosteessa ja koko hänen vartalonsa täyteläisyydessä, jossa kukoistava nuoruus näyttää ranseimaat aarteensa, ja hänen silkkisen vaippansa poimut kertovat, että hänet on hopeaan veistänyt vikvakarman, iankaikkisen kuvanveistäjän, jumalainen käsi. Tämä runollinen kuvaus olkoon nyt sillänsä, mutta varmaa on, että MRS Auda, Bundelkundin rajahin leski, oli viehättävä nainen sanan täydessä merkityksessä. Hän puhui englannin kieltä varsin sujuvasti, eikä opas ollut yhtään laskenut liikoja sanoessaan nuoren parsilaisen aivan muuttuneen kasvatuksen vaikutuksesta. Juna oli valmiina lähtemään Allahabadista. Parsilainen oli myös tullut sinne. Mr. Fogg maksoi sovitun palkan eikä tenniäkään enempää. Tämä hiukan ihmetytti Paspartuuta, joka kyllä tiesi, kuinka paljon tuo luotettava opas oli tehnyt hänelle hyötyä. Olihan parsilainen henkensä uhalla ottanut osaa pilajijuttuun, ja jos hindut myöhemmin saavat hänet kiinni, niin hän tuskin voi välttää heidän kostoansa. Vielä oli jäljellä kysymys kiunista. Mitä kummaa sillä tekisi tuolla kalliilla norsulla? Mutta Phileas Fogg oli jo ratkaissut tuon kysymyksen. Kuules parsilainen, sanoi hän oppaalle, sinä olet tehtäväsi hyvin toimittanut. Olen maksanut palkan työstäsi, mutta en uskollisuudestasi. Saat norsun omaksesi, jos tahdot. Oppaan kasvot loistivat. Sehän on koko omaisuus, jonka teidän arvoisuut ennen minulle lahjoittaa. Huudahti hän. Ota vaan parsilainen, vastasi Mr. Phileas Fogg, velkaa sinulle sittenkin jään. Se kelpaa se. Huusi paspartuu. Ota pois ystävä. Kiuni on kelpo ja uljas eläin. Paspartuu meni eläimen luo ja antoi sille sokeria lausuellen: "Se kiuni, se se." Norsu osoitti mieltymystään muutamalla omituisella mörinällä, sieppasi sitten kärsällään Paspartuuta vyötäisistä ja kohotti hänet päänsä kohdalle. Paspartuu ei pelännyt ollenkaan, vaan silitteli ja hyväili elukkaa, ja kiuni laski hänet hiljalleen jälleen maahan. Ja hyväksi lopuksi läväytti kunnioitettava kiuni häntä kärsellään, johon vastaukseksi kunnioitettava ranskalainen läväytti häntä kädellään. Tuokion kuluttua istuivat Phileas Fogg, Sir Francis Cromarty ja Paspartuu mukavassa rautatievaunussa, jossa paras sija oli suotu MRS Audalle. Juna kiiti nyt tulista vauhtia Ben Arsin kaupunkia kohti. Sinne oli korkeintaan 80 peninkulmaa, ja he saapuivat sinne kahden tunnin kuluttua. Matkalla toipui nuori rouva täydellisesti, Hangin unettavat höyryt olivat kokonaan haihtuneet. Kuinka kovin hän hämmästyi nähdessään olevansa rautatievaunussa, puettuna eurooppalaiseen pukuun ja matkustajien seurassa, joita hän ei tuntenut. Matkatoverit osoittivat hänelle ensin mitä hellintä huolenpitoa ja virkistivät häntä muutamalla pisaralla likööriä. Sen jälkeen kenraali kertoi koko tapauksen ja huomautti, kuinka Phileas Fogg oli ollut vähällä uhrata henkensä hänen pelastuksekseen, ja selitti sitten, miten pelastus oli tapahtunut ja kuinka suuri osapaspartuulla oli siinä työssä ollut. Mr. Fogg ei sanonut tuohon yhtään mitään. Paspartuu kainosteli ja saneli sanelemistaan, että mitäs turhia, eihän se. MRS Auda kiitti pelastajiansa sydämellisesti, enemmän kyynelillä kuin sanoilla. Hänen kauniit silmänsä ilmoittivat hänen sydämellisen kiitollisuutensa vielä selvemmin kuin huulet. Kun hänen mieleensä sitten jälleen johtui tuo hirveä uhrausjuhla, tuo Indian maa, jossa niin monet vaarat häntä odottivat, Silloin kävi kylmä vavistus koko hänen ruumiinsa kautta. Phileas Fogg ymmärsi Mrs. Audan ajatukset ja rauhoittaaksensa häntä tarjoutui muutamalla kylmällä sanalla kuitenkin viemään hänet Hongkongiin, jonne hän jäisi siksi kuin asia on unohdettu. Kiitollisena otti nuori rouva tarjouksen vastaan. Hongkongissa sattuukin hänellä olemaan sukulainen, parsilainen hänkin ja etevimpiä kauppiaita sanotussa kaupungissa, joka on kaikin puolin englantilainen, vaikka onkin Kiinan rannalla. Kello puoli yksi pysähtyi juna Benaresissa. Ramiinilaiset tarut kertovat tämän kaupungin olevan samalla paikalla kuin muinoin Kaasin kaupunki, joka ennen vanhaan oli heilunut ilmassa kuin Muhammedin hauta mutta nyt meidän reaalisena aikanamme sijaitsi Benares eli Indian Ateena, kuten orientalistit sitä nimittävät, varsin yksinkertaisesti maassa, ja Paspartuu näki vilaukselta sen kivikartanot ja oksista punotut mökit, jotka näyttivät varsin viheliäisiltä. Tänne oli Sir Francis Cromarty jääpä. Hänen sotajoukkonsa oli majoitettuna muutamain peninkulmain päähän kaupungista pohjoiseen. Kenraali sanoi sen vuoksi jäähyväiset Phileas Foggille toivottaen hänelle hyvin paljon onnea ja sanoen suovansa, että tämä uudelleen tekisi tällaisen matkan vähemmin omituisella, mutta sitä edullisemmalla tavalla. Mr. Fogg ojensi sanaakaan sanomatta kätensä. MRS Auda lausui hänelle sen sijaan sydämelliset jäähyväiset. Hän ei sanonut koskaan unohtavansa kiitollisuuden velkaansa Sir Francis Cromartille. Paspartuuta kenraali kunnioitti ystävällisellä kädenpuristuksella. Liikutettuna Paspartuu kysäisi, missä ja milloin hän saisi uhrautua kenraalin edestä. Niin erottiin. Benarsin kaupungista alkaen kulkee rautatie osittain Kangien laakson kautta. Vaunun akkunasta näki kirkkaalla ilmalla ohitse kiitävän Beharin maakunnan viheriällä verhottuja vuoria ohra- ja maissipeltoja, jokia ja järviä, joissa veheriät alligaattorit nellastivat, somia kyliä ja vihantia metsiä. Muutamia norsuja ja isokyttyräisiä tsebuhärkiä näkyi uiskentelevan virran vedessä, ja huolimatta myöhäisestä vuoden ajasta ja jotenkin jo viileästä ilmasta oli siinä hinduja kumpaakin sukupuolta joukottain kylpemässä, niin kuin käskee heidän uskontonsa. Nämä uskovaiset buddhalaisuuden suuret viholliset tunnustavat Brahman uskontoa, jota edustaa kolme jumalaolentoa, Vishnu, auringon jumala, Shiva, luonnonvoimain olennoima, ja Brahma, pappien ja lainsäätäjäin korkein nestari. Mutta milläpä silmin nuo Brahmat ja Shivat ja Vishnut katsoisivat nykyistä Britannioittua Indiaa, kun viheltelevät höyrylaivat saastuttavat pyhän kannien vettä, säikyttäen kalalokkeja sen pinnalla, kilpikonnia, joita sen rannoilla syntyy, ja hartaita uskovaisia, jotka pitkällään venyvät sen äyräillä. Koko tuo kuva kiiti salaman nopeudella ohitse, ja usein kietoi savu sen sakeaan vaippaansa. Matkustajat tuskin erottivat Kunarin linnan 20 peninkulman päässä kaakkoiseen Benarsin kaupungista, Belfarin rajahien entisen linnan katsepurin ja sen isot ruusuvesitehtaat, Lordi Kornvallisin haudan kangeen vasemmalla rannalla, linnoitetun Puksarin kaupungin, Patna-nimisen ison tehdas ja kauppakaupungin, jossa pidetään Indian suurimpia opiumimarkkinoita, Monghir-nimisen kaupungin, joka on yhtä englantilainen kuin Manchester tai Birmingham, tunnettu valinpajoistaan ja asetehtaistaan, ja jonka korkeat tehtaiden piiput nokeavat sakealla savullaan Braman taivasta oikea korvapuusti unelmain maassa. Tuli yö. Ulvoen ja kiljuen pakenivat tiikerit, karhut ja sudet veturin edeltä, joka syöksi nopeinta vauhtia, ja matkustajilta jäivät näkemättä kaikki Bengalin merkillisyydet, kolkonda, Kuurin Rauniot, Mursedabad, entinen pääkaupunki, Burgvan, Hakli, Chandernagor, tuo ranskalainen kaupunki Indiön alueella, kuinkahan ylpeä olisi Paspartu ollutkaan, jos olisi saanut nähdä ranskan lipun liehuvan siellä. Viimeinkin tultiin kalkuttaan kello seitsemän aamulla. Postihöyrylaiva oli lähtevä Hongkongiin vasta puolen päivän aikana. Phileas Foggilla oli siis vielä viisi tuntia aikaa. Matkasuunnitelman mukaan hänen piti oleman Indian pääkaupungissa lokakuun 25. päivä, 23 päivää Lontoosta lähtönsä jälkeen. Määrättynä päivänä hän oli sinne saapunutkin. Hän ei siis ollut voitolla eikä tappiolla. Valitettavasti oli kaksi päivää, jotka hän oli voittanut matkalla Lontoosta bombeihin, mennyt häneltä hukkaan, lukija tietää jo miten, mutta luultavaa on, ettei Fogg ollut siitä yhtään pahoillansa. Luku 15, setelitukku laihtuu jälleen. Juna oli pysähtynyt laiturin ääreen. Paspartuu astui ensimmäisenä ulos faunusta. Häntä seurasi herra Fogg, auttaen nuorta rouvaa. Phileas Fogg oli päättänyt mennä suoraan höyrylaivalle, jonka oli määrä lähteä Hongkongiin, toimittaakseen siellä mahdollisimman mukavan kajutan MRS-audalle, jota hän ei tahtonut hetkeksikään jättää yksikseen, niin kauan kuin vielä oltiin tässä maassa, jossa niin monet vaarat häntä uhkasivat. Mutta juuri kun Mr. Fogg oli tullut ulos asemahuoneesta, astui hänen luokseen poliisimies. Mr. Phileas Fogg, niinkö? Kysyi hän. Niin. Ja tuo mies on palvelijanne. Jatkoi poliisi osoittaen paspartuuta. On. Seuratkaa minua kumpikin. Mr. Fogg ei osoittanut hämmästystään vähimmälläkään liikunnolla. Poliisimies oli lain edustaja ja lakia englantilainen pitää pyhänä. Paspartu, ranskalainen, kun oli, yritti ruveta keskustelemaan, mutta poliisi laski kätensä hänen olalleen, ja Phileas Foggin viittasi häntä tottelemaan. Saako tämä nuori rouva tulla mukaan? Kysyi Mr. Fogg. Saa, vastasi poliisimies. Poliisimies saattoi Mr. Foggin, MRS Audan ja Paspartuun palkikari nimisten nelipyöräisten vaunujen luo, joiden eteen oli valjastettu kaksi hevosta. Kaikki nousivat vaunuihin ja niin ajettiin parikymmentä minuuttia, jolla välin ei kukaan virkkanut mitään. Ensin ajettiin Black Cityn mustan kaupungin läpi, jonka kapeilla kaduilla ja viheliäisten asuntojen ympärillä vilisi kaiken näköistä ryysyistä ja likaista väkeä, sitten kuljettiin eurooppalaisen kaupungin osan kautta, joka näytti hauskemmalta kivikartanoineen kookospalmujen suojassa. Vaikka vielä oli hyvin aikaista, näkyi kumminkin komeita herroja ajelevan upeissa vaunuissa. Palkikari pysähtyi erään talon eteen, joka näytti yksinkertaiselta, nähtävästi se ei ollut mikään asuinkartano. Sitten kuin vaunuista oli noustu, vei poliisimies vankinsa, sillä semmoisiahan he olivat erääseen huoneeseen, jonka akkunat olivat varustetut rautaristikolla. Kello puoli yhdeksän kutsutaan teidät tuomari Obadian eteen, virkkoi hän ja meni pois lukiten oven perässään. Nyt on piru merrassa, sanoi Paspartuu istahtain tuolille, nyt olemme vankeudessa. MRS Auda kääntyi heti herra Foggin puoleen ja sanoi liikutuksella, jota hän turhaan koetti salata. Hyvä herra, jättäkää minut oman onneni nojaan. Minun tähteni teitä ahdistetaan siitä syystä, että olette pelastaneet minut. Phileas Fogg vastasi vain, että se on mahdotonta. Sutti asianko tähden ahdistettaisiin. Mitä joutavia? Kukapa uskaltaisi astua esiin kantajana? Tässä oli joku erehdys tapahtunut. Mr. Fogg lisäsi, ettei hän missään tapauksessa jätä nuorta rouvaa, vaan saattaa hänet hamaan Hongkongiin. Mutta höyrylaivahan lähtee puolen päivän aikana. Sanoi Paspartuu. Ennen puolta päivää olemme höyrylaivalla, virkkoi Tyyni Gentlemanni. Tämä lausuttiin niin vakavasti, että Paspartuukin sanoi itsekseen. No peijakas! Sehän on tietty se. Ennen puolta päivää ollaan laivalla. Mutta ihan varma hän ei kumminkaan tuntenut olevansa. Kello puoli yhdeksän avattiin ovi. Poliisimies tuli sisään ja saattoi vangit viereiseen saliin. Se oli tuomarin tutkintosali, jonne oli kuulijain paikalle kokoontunut suuri joukko eurooppalaisia sekä maan asukkaita. Mr. Fogg, MRS Auda ja Paspartu kävivät istumaan penkille vastapäätä pöytää, jonka ääressä tuomarilla ja notaarilla oli sijansa tuomari, herra Obadia, tuli pian sisään, perässään notaari. Hän oli kookas mies, lihava ja pullea. Hän otti seinältä naulasta perukin ja pani sen päähänsä. Ensimmäinen juttu esiin. Virkkoi hän. Mutta pian hän nosti kätensä päätään kohti. Mitä ihmeitä? Eihän tämä olekaan minun peruukkini. Huudahti hän. — Minunpa se näkyy olevankin, herra Obadia, vastasi notaari. — Hyvä herra O. Ysterpuff. Kuinka te saatatte luulla, että tuomari voisi julistaa oikeata tuomiota notaarin peruukki päässä? Herrat vaihtoivat peruukkeja. Tällä välin oli Paspartu tuskin malttanut pysyä alallaan, viisari, salin suuressa kellossa kulki hänen mielestään hirmuisen nopeasti. Ensimmäinen juttu. Äänsi tuomari. Phileas Fogg, kysyi notaari. Tässä olen, vastasi herra Fogg. Paspartuu. Tässä ollaan, vastasi Paspartuu. Hyvä. Virkkoi tuomari. Syytetyt. Kahtena päivänä on teitä haeskeltu jokaisesta bombeista tulevasta junasta. Mistä meitä syytetään? Kysyi Paspartuu maltitonna. Sen saatte kohta kuulla, vastasi tuomari. Herra tuomari, sanoi herra Fogg, minä olen englannin kansalainen ja minulla on oikeus. Eikö ole oltu kohteliaita teille? kysyi mister Obadia. Sitä en saata valittaa. Hyvä! kantajat sisään! Tuomarin käskystä avattiin ovi ja vartija saattoi sisään kolme hindulaista pappia. Johan minä sen arvasin. Jupisi partuu itsekseen samat roistot, jotka tahtoivat roviolla korventaa nuoren rouvan. Papit asettuivat tuomarin eteen ja notaari luki kovalla äänellä kanteen, jossa Phileas Foggia ja hänen palvelijaansa syytetään bramalaisen uskonnon pyhittämän paikan saastuttamisesta. Kuulitteko? Kysyi tuomari Phileas Foggilta. Kuulin, vastasi Mr. Fogg katsahtain kellonsa ja tunnustan. Vai niin, te tunnustatte? Niin kyllä ja odotan, että nämä kolme pappia vuorostansa tunnustavat, mikä aikomus heillä oli pilajin pakodissa. Papit katsahtivat toisiinsa. He eivät näyttäneet ymmärtäneen syytetyn sanoja. Juuri niin, Kiljaisi paspartuu kiivaasti juuri tilajin pakodissa, jossa he olivat tulella korventaa elävän ihmisen. Papit jälleen ihmettelemään ja tuomari Obadia kovasti kummastelemaan. Mitä korventaa? Kysäisi hän. Keskelläkö Bombein kaupunkia? Bombein. Kuinka? Huudahti paspartuu. Niin juuri. Tässä ei ole puhetta pilajin pakodista, vaan pakodista Malebarin mäellä bombeissa. Ja tässä on todistus, tässä ovat temppelin saastuttajan kengät, lisäsi notaari, asettaen kengät pöydälle. Voi kenkiäni! Semmoinen huuto pääsi ehdottomastikin paspartuulta. Tämä seikka osoitti isännälle ja palvelijalle asian oikean laidan. He olivat unohtaneet koko pakodiasian Malebarin mäellä bombeissa siitä juuri oli heidät nyt vedetty oikeuteen kalkuttassa. Poliisimies Fix oli, niin kuin lukija muistaa, kuullut bombeissa Paspartuun kertovan isännälleen, mitä hänelle oli tapahtunut Malebarin mäellä, ja tämän seikan oli Fix osannut käyttää hyödykseen. Hän oli jättänyt matkansa seuraavaksi päiväksi ja yllyttänyt Malebar pakodin pappeja ajamaan pahantekijää takaa. Olipa Fix luvannut heille melkoisen vahingonpalkkionkin, sillä hän tiesi Englannin hallituksen kovasti rankaisevan semmoisia rikoksia. Sitenpä olivat papit lähteneet pahantekijän perään seuraavassa junassa. Mutta kun nuoren lesken pelastamiseen oli kulunut joltinenkin aika, niin oli Fix pappien kanssa ennättänyt kalkuttaan ennen fogkia ja hänen palvelijaansa. Sähkösanomalla olivat he ilmoittaneet asian jo ennakolta tuomarille ja käskeneet ottaa kiinni Foggin ja Paspartuun heti rautatien asemahuoneella. Mutta kovastipa Fix ällistyi senhän jokainen arvaa kuultuansa, ettei Fileas Fog vielä ollut tullutkaan kalkuttaan. Hän rupesi arvelemaan varkaan pysähtyneen välillä, mennäksensä pohjoisiin maakuntiin. Neljä kolmatta tuntia oli Fix tuskallisessa levottomuudessa väijynyt rautatien asemahuoneella saalistansa. Ja voi, kuinka hän ihastui tänä aamuna, nähdessään hänen astuvan ulos vaunusta, tosin erään nuoren naisen kanssa, jonka ilmaumista hän ei millään muotoa osannut arvata. Heti lähetti Fix poliisimiehen ottamaan hänet kiinni, ja näinpä nyt Mr. Fogg Paspartuu sekä bundelkundin rajahin nuori leski olivat joutuneet tuomari Obadian eteen. Jos Paspartuu olisi asialtansa malttanut, niin hän olisi eräässä nurkassa kuulijain joukossa huomannut salapoliisin, joka kuunteli jutun kulkua mitä suurimmalla hartaudella, niin kuin luonnollista olikin, sillä kalkuttassakaan hän ei vielä ollut saanut vangitsemiskäskyä Lontoosta. Tuomari Obadia oli ottanut Paspartuun tunnustuksen pöytäkirjaan. Voi kuinka kernaasti paspartuu olisi ottanut sanansa takaisin, jos suinkin olisi laatuun käynyt. Syytös on siis tunnustettu. Kysyi tuomari. On, vastasi Fog kylmästi. Koska, jatkoi tuomari, Englannin laki suojelee kaikkia indialaisen väestön uskontoja, koska rikoksen on tunnustanut herra Paspartuu, joka, niin kuin todistettu on, jaloillansa on saastuttanut pyhää lattiata pakodissa Malebarin mäellä bombeissa lokakuun 20. päivä, niin katsoo oikeus kohtuulliseksi tuomita yllämainitun Paspartuun 15. päivän vankeuteen ja sitä paitsi vetämään sakkoa 300 puntaa. 300 puntaa. Kiljaisi Paspartuu välittämättä muusta kuin sakosta. Vaiti ärjäisi vartija äänellä, joka oli ankara kuin pasuuna. Ja koska jatkoi vaan tuomari Obadia, ja koska täydellisesti ei ole voitu selville saada, että salavehkeitä olisi ollut olemassa isännän ja palvelijan välillä, mutta ensin mainittu kumminkin on velvollinen vastaamaan palvelijastansa, joka hänen leivässään on, niin katsoo oikeus kohtuulliseksi tuomita Phileas Foggin kahdeksan päivän vankeuteen ja vetämään sakkoa 150 puntaa. Julistettu. Notaari, huutakaa seuraava juttu esiin. Fix oli oikein mielissänsä, Phileas Foggin täytyy jäädä kahdeksaksi päiväksi kalkuttaan, enempää ei ole tarvis, kyllä vangitsemiskäsky siksi joutuu tänne. Paspartuu oli vimmoissaan. Moinen tuomio saattaa isännän ihan perikatoon. 20 000 puntaa on menetetty ja ainoastaan siitä syystä, että hän, senkin tässi, oli mennyt tuohon kirottuun pakodiin. Phileas Fogg, tyynenä, ikään kuin tuomio ei olisi häntä koskenutkaan, ei edes ollut räväyttänyt silmäänsäkään. Mutta juuri, kun notaari yritti esiin huutaa seuraavata juttua, nousi hän ylös. Minä annan takauksen, sanoi hän. Siihen on teillä oikeus, vastasi tuomari. Fix tunsi selkäänsä karmivan, mutta pian hän sai varmuutensa takaisin, kun kuuli tuomarin lausuvan. Sen johdosta, että Phileas Fogg ja hänen palvelijansa ovat ulkomaalaisia, katsoo oikeus kohtuulliseksi määrätä kumpaisenkin takaussumman tuhanneksi punnaksi. 2000 puntaa tuli siis Mr. Foggin maksaa, jos ei tahtoisi tyytyä ensin julistettuun tuomioon. Minä maksan, sanoi hän ja laukusta, joka oli paspartuun huostassa, otti hän setelitukun ja asetti sen notaarin eteen. Tämä summa, sanoi tuomari, suoritetaan teille takaisin, kun olette kärsineet vankeusrangaistuksenne. Siihen saakka olette vapaa tätä talletettua takaussummaa vastaan. Mennään, sanoi Phileas Fogg palvelijalleen. Mutta antakoot edes kenkäni takaisin. Huudahti paspartuu vihan vimmassa. Kengät hän saikin. — Kas nämä ne kengät vasta on, jupisi hän. Toista tuhatta puntaa maksaa kumpikin taulukka, puhumattakaan siitä, että ne puristavat varpaita niin vietävästi. Paspartu oli oikein murheissansa astuessaan ulos Mr. Foggin kanssa, joka oli tarjonnut käsivartensa Aude Rouvalle. Fix toivoi vielä, ettei hänen luulemansa varas millään muotoa jätä näitä kahta tuhatta puntaa — vaan kyllä menee kahdeksan päivän vankeuteen. Sen vuoksi hän päätti seurata Foggia. Mr. Fog vuokrasi vaunut. MRS Auda paspartuu ja hän kävivät niihin istumaan. Fix juoksi perässä ja vähän ajan kuluttua pysähtyivät vaunut sataman rantaan. Ulkona reitillä oli ankkurissa höyrylaiva rangoon lähtölippu etumaston nenässä. Kello löi 11, Mr. Foggilla oli vielä tunti jäljellä. Fix näki hänen astuvan vaunuista ja laskeutuvan nuoren naisen ja palvelijansa kanssa veneeseen. Salapoliisi polkaisi jalkaansa harmissaan. Tuo heittiö! Jupisi hän! Hän lähtee! 2000 puntaa viskattu kuin veteen! Niin tuhlaa kuin varas! Haa, mutta minä seuraan häntä vaikka maailman ääriin, jos siksi tulee. Mutta tuolla lailla tuhlatessaan hän pian menettää koko varastamansa summan. Poliisimies oli oikeassa. Lontoosta lähdettyään oli Fok matkakulunkeihin palkintoihin, norsun ostoon, takauksiin ja sakkoihin maksanut jo 6000 puntaa, niin että prosenttipalkinto takaisin saatavasta summasta suli päivä päivältä yhä pienemmäksi. Luku 16. Herra Fix ei näy ymmärtävänkään, mitä hänelle puhutaan. Rangoon, niitä Peninsular and Oriental Companyn postilaivoja, jotka kulkevat Kiinan ja Japanin vesillä, oli rautainen propelialus, 1770 tonnin vetoinen ja 400 hevosvoiman koneella varustettu. Se oli yhtä nopeakulkuinen kuin mongolia, olematta kumminkaan niin komea. MRS Audan ei ollutkaan siellä niin mukava olla kuin Phileas Fogg oli toivonut. Mutta eihän tätä 3500 peninkulman matkaa kestäkään kuin 11 tai 12 päivää, ja Auda-rouva ei näkynyt olevan kovin vaatelias. Ensimmäisinä päivinä tällä matkalla oppi MRS Auda tuntemaan Phileas Foggia ja lausui useampia kertoja hänelle kiitollisuutensa. Kylmäverinen gentlemani kuunteli mitä suurimmalla tyyneydellä, siltä ainakin näytti, ei ääni eikä käden viittauskaan osoittanut hänessä pienintäkään liikutusta. Hän piti tarkkaa huolta, ettei nuorelta rouvalta mitään puuttuisi. Määrättyinä hetkinä hän tuli rouvan luokse, ellei juuri haastelemaan, niin ainakin kuuntelemaan. Hän osoitti Auda rouvalle erinomaista kohteliaisuutta, mutta koneenomaisesti, ikään kuin ennakolta määrättyjen sääntöjen mukaan. M.R.S. Auda ei oikein tiennyt mitä ajatella, mutta Paspartuu oli hänelle lyhyin piirtein kuvannut isäntänsä omituisen luonteen. Hän oli kertonut suuren vedon pakottaneen tämän gentlemanin matkustamaan maailman ympäri. Rouva oli naurahtanut tuota kuulessaan, mutta henkensä pelastajaa ei hän voinut muuta kuin kunnioittaa sydämensä pohjasta. MRS auda vahvisti todeksi hindulaisen oppaan kertomuksen hänen surullisesta kohtalostaan. Hän oli tosiaankin parsilaisten lahkoa, joka on etevin Indian alkuasukkaista. Useat parsilaiset kauppamiehet ovat koonneet isoja rikkauksia Indiassa pumpulikaupalla. Eräs heistä Sir James Jebhoi oli korotettu Englannin aatelissäätyyn ja MRS auda oli sukua hänelle. Mainitun Jejebhoen serkku Jejeb asui Hongkongissa, ja hänen luokseen aikoi nyt nuori rouva matkustaa. Mutta saako hän siellä turvaa ja apua? Sitä hän ei vielä varmaan tiennyt. Mr. Fogg sanoi siihen, ettei hänen tarvitse olla ensinkään rauhaton, kyllä hän, Fogg, pitää huolen siitä, että kaikki käy ihan matemaatillisesti, niin juuri hän sanoi. Ymmärsikö hän nuori rouva tuota hirmuista sanaa? Kukapa sen tietää? Se vain on tietty, että hänen suuret silmänsä olivat kiinnitettyinä Mr. Foggiin, nuo silmät kirkkaat kuin Himalajan pyhät järvet. Mutta tuo auttamattoman hidas Fogg ei näyttänyt olevan herkkä heittämään pyhiin järviin. Matka kävi alussa erinomaisen hyvin. Ilma oli kaunis. Koko se osa tuota suunnatonta merenpoukamaa, jota merimiehet sanovat Bengalin syliksi, oli hyvin edullinen höyrylaivan kululle. Pian näkyi iso Andaman saaristo, jossa 2400 jalkaa korkea satulasarvi niminen vuori jo kaukaa siintää purjehtijan silmään. Höyrylaiva kulki aivan rannan lähitse, mutta saaren asukkaita, jotka ovat papualaisia, raakoja ihmissyöjiä ja inhimillisen sivistyksen alhaisimmalla asteella, ei näkynyt yhtään henkeä. Saaria ilmaantui taivaan rantaan aina vähän perästä, ihana näky. Etupuolella suunnattomina metsinä palmuja, arekkoja, bambuja, muskotteja, teakpuita, jättiläismäisiä mimosoja, puunkorkuisia sananjalkoja, perällä kohoilivat vuorten somat, sinervät ryhmät. Rannikoilla lenteli lukemattomin laumoin noita kuuluisia pääskysiä, joiden pesät ovat hienoimpia herkkuja Kiinan eli, kuten kiinalaiset itse sanovat, taivaan valtakunnassa mutta pian olivat nämä Andaman saariston vaihtelevat kuvat jääneet jäljelle, ja Rangoon kulki nopeasti malakkasalmea kohti, jonka kautta se oli laskeva ulos Kiinan meren ulapalle. Mitä teki tällä välin salapoliisi Fix, jonka kova onni oli pannut kulkemaan maailman ympäri? Kalkuttasta lähtiessään hän oli antanut poliisilaitokseen sen määräyksen, että vangitsemiskäsky, kun se viimeinkin on saapunut, lähetetään hänelle Hongkongiin. Sen tehtyään hän oli puikahtanut ranguuniin, niin ettei Paspartuu häntä huomannut, ja toivoi voivansa olla näkymättömissä hamaan Hongkongiin asti. Tukalapa hänen olisi ollutkin ruveta selittelemään, mitenkä hän muka oli laivalla, herättämättä epäluuloja Paspartuussa, joka luuli hänen jääneen bombeihin. Hän toivoi kumminkin asianhaarain muodostuvan niin, että hän jälleen uudistaa tuttavuutensa ranskalaisen kanssa. Millä tavoin? sen saamme pian nähdä. Kaikki poliisimiehen toiveet olivat kiinnitetyt yhteen ainoaan kohtaan, nimittäin Hongkongiin. Laiva pysähtyy kyllä Singapuriin, mutta niin lyhyeksi aikaa, ettei hän ennätä siellä saada mitään aikaan. Hongkongissa hänen pitää lopullisesti saada varas kiinni, sillä jos tämä sielläkin pääsee hänen käsistään, niin sitten meni kaikki toivo kuin tina tuhkaan. Hongkong olikin viimeinen kaupunki englantilaisella alueella koko tällä matkalla. Tultuansa kerran Kiinaan tai Japaniin tai Amerikkaan on Fileas Fogg täydessä turvassa. Jos vain vangitsemiskäsky, joka tosiaankin kulki Fixin terässä, saapuu siksi Hongkongiin, niin siellä Fogg ehdottomasti otetaan kiinni pitemmittä mutkitta. Mutta Hongkongista lähdettyä eivät enää mitkään vangitsemiskäskyt auta silloin tarvitaan luovutuskirja. Mutta sen hankkiminen on pitkällistä ja monimutkaista, ja varas kyllä osaa sillä välin tehdä temppuja, jotka hänen rauhaansa sopivat. Siis, sanoi Fix useita kertoja itsekseen, ikävystyen aikojansa pienessä kajutassaan, vangitsemiskäsky on Hongkongissa, ja silloin teen tehtäväni, ellei sitä siellä ole, silloin tulee minun tavalla tai toisella pidättää hänet siellä. Minun ei onnistunut pombeissa, samoin kävi kalkuttassakin. Jos nyt vielä Hongkongissakin isken kirveeni kiveen, niin silloin on mieheltä maine mennyt. Mutta maksoi mitä maksoi, sen täytyy onnistua. Vaan millä keinoin minä saan viivytetyksi tuon pahuksen matkan, jos tulisi tarpeen. Viimeisenä keinona päätti Fix ilmoittaa koko asian Paspartuulle, sanoa hänelle, nimmonen hänen isäntänsä ON, jonka rikostoveri hän ei varmaankaan ole. Arvattavasti paspartuu tämän kuultuansa rupeaa pelkäämään joutuvansa itsekin samaan nuottaan ja käy hänen fiksin puolelle. Keino oli tosin hyvin uskallettu, jonka vuoksi siihen ryhdytäänkin vasta ihan viimeisessä hädässä, muutoinhan saattaisi yksi ainoa sana paspartuulta hänen isännälleen tehdä koko asian tyhjäksi. Poliisimies oli tosiaankin pahoilla mielin, mutta silloinpa MRS Audan läsnäolo laivalla Phileas Foggin ja Paspartuun seurassa antoi hänelle aihetta uusiin suunnitteluihin. Kuka tämä nainen on? Miten hän on joutunut Foggin seuraan? He olivat nähtävästi kohdanneet toisensa Bombein ja Kalkuttan välillä. Mutta millä kohdalla? Sattumako se noin oli heidät matkalla yhteen liittänyt? Kenties oli Phileas Foggin matkalla Indian halki tarkoituksenakin kohdata tämä viehättävä nainen. Sillä viehättävä hän oli. Fix oli huomannut sen katsellessaan häntä kalkuttan oikeussalissa. Fix ajatteli sinne ja tänne. Viimein johtui hänen mieleensä, että tässä lienee tapahtunut joku luvaton karkaaminen, toisin sanoen naisen ryöstö. Niin, kyllä se on niin, ihan varmaan. Tuo ajatus ei lähtenyt hänen mielestään ja hän ymmärsi kohta, mikä etu hänelle siitä oli. Tässä oli tapahtunut naisen ryöstö, joko vaimon tahi neidon, yksi kaikki, kyllä maar hän, fix, osaa naisen ryöstäjän saattaa semmoiseen pälkähäsen, ettei siitä pääse rahalla, ei vaikka miljoonia olisi. Mutta ei tässä auta odottaa kunnes rangoon tulee Hongkongiin. Tuo pahuksen folk hyppii niin merkillisen nopeasti laivalta toiselle, että ennen kuin jutun saa alkuunkaan, niin hän on jo kuulmat omissa. Tuiki tärkeää olisi siis ennakolta ilmoittaa Englannin poliisille ranguunin, perille tulo, ennen kuin matkustajat pääsevät maihin. Tämäkin käy helposti laatuun, sillä laiva poikkeaa Singapurin kaupunkiin, josta lennätin lanka on vedettynä pitkin Kiinan rantaa Hongkongiin. Ensin kumminkin olisi paspartuuta tutkisteleminen. Ranskalaisen kyllä saa puhumaan suunsa puhtaaksi, niin arveli Fix ja päätti ilmautua laivan kannelle. Aikapa jo olikin, sillä tänään oli lokakuun 31. päivä ja huomenna Rangoon oli poikkeava Singapuriin. Mainittuna päivänä Fix astui kajuutastaan ylös laivan kannelle tavatakseen paspartuuta, suuresti kummissaan tietysti, että muka oli hänet jälleen kohdannut. Paspartuu oli paraillaan kävelemässä laivan etukannella, kun salapoliisi riensi hänen luokseen ja huudahti. Tekö Rangonilla? — Monsieur Fix, tekö täällä? Vastasi Paspartuu tosiaankin kummastuen nähtyänsä entisen matkatoverinsa Mongolialta. Mitä ihmeitä? Tehän jäitte meistä bombeihin ja nyt ollaan taas yhdessä matkalla Hongkongiin. Matkustatteko tekin maailman ympäri? En suinkaan, vastasi Fix, minä pysähdyn Hongkongiin, ainakin muutamiksi päiviksi. Vai niin? Sanoi partuu vähän oudostuneena. Mutta sen koommin kuin kalkuttasta lähdettiin, en ole teitä kertaakaan vielä nähnyt laivalla. Mitenkäs se on ymmärrettävä? Niin näettehän vähän meritautia. Makasin tuolla alhaalla kajuutassani, Bengalin lahdella en ole voinut niin hyvin kuin Indiön valtamerellä. No kuinka jaksaa isäntänne, Monsieur Phileas Fogg? Erinomaisen hyvin, yhä yhtä tarkka ja täsmällinen kuin hänen matkakirjansakin. Ei ole myöhästynyt yhtään päivää. Ja tiedättekös, herra Fix, niin, mistäpä te sen tietäisittekään? Meillä on mukana nuori rouvakin. Nuori rouvako? kysäisi salapoliisi eikä ollut oikein ymmärtävinään, mitä toinen oli sanonut. Pian oli Paspartuu kertonut hänelle kaikki. Hän kertoi kohtaukset pakodissa Malebarin mäellä, Norsun ostot, joihin meni 2000 puntaa, satti historiat, Audan pelastukset, Kalkuttan käräjäjutut, takaukset. Fix, joka tiesi jälkimmäiset tapaukset, ei ollut tietävinään mitään, ja Paspartuun oli hauska jutella kummallisista tapauksista niin hartaalle kuulijalle. Mutta kuinka se on? Sanoi Fix. Aikooko isäntänne viedä tuon nuoren rouvan mukanansa Eurooppaan? Ei, Monsieur Fix, ei ollenkaan. Ne jätämme hänet Hongkongiin, jossa hänellä on sukulainen, eräs rikas kauppias ei siltäkään puolen mitään apua, arveli Fix itsekseen. Ääneensä hän lisäsi. Yksi naukku, Monsieur Paspartuu. Kernaasti, Monsieur Fix. Aivanhan on asianmukaista, että ryypätään kohtauksemme onneksi Rangoonilla. Ruku 17, yhtä ja toista matkalla Singapurista Hongkongiin. Sen koomin paspartuu ja salapoliisi tapasivat hyvin usein toisensa, mutta Fix pysytteli hänestä erillänsä, eikä edes yrittänytkään puuttumaan pakinoihin. Ainoastaan pari kertaa hän näki Mr. Foggin, joka kernaasti oleskeli ranguunin isossa salongissa, joko seurustellen MRS Audan kanssa tahi pelaten vistiä totuttuun tapaansa. Paspartu oli ruvennut tarkoin miettimään tuota kummallista kohtausta, joka jälleen oli tuonut fiksin heidän joukkoonsa. Rupeahan ihminen vähemmästäkin kummastelemaan. Tuo todellakin rakastettava ja lempeä herra kohdataan ensin Suetsissa, sitten hän nousee Mongolialle, astuu maihin bombeissa sanoen jäävänsä sinne, sitten hän ilmestyy Rangoonilla matkalla muka Hongkongiin, sanalla sanoen ihan Mr. Foggin kintereillä, kuinkahan semmoisen miehen laita oikeastaan onkaan. Hyvin kummallista se vain on. Mitä hän oikeastaan aikonee? Paspartu oli valmis panemaan vetoon tohvelinsa, ne hänellä vielä olivat jäljellä, että Fix lähtee Hongkongista samassa kuin hekin, ja luultavasti samassa laivassakin mutta vaikka papaspartuu olisi arvelut ja ajatellut ikänsä kaiken, ei hän sittenkään olisi voinut arvata, mikä toimi fiksillä oikeastaan oli. Ei hänen mieleensä kuuna päivänä olisi johtunut, että Phileas Foggia ajetaan takaa kuin varasta. Mutta kun ihmisluonto pyrkii selittelemään kaikkea, niin papaspartuunkin äly äkkiä välähti, ja nyt hän osasi selittää, miksi ikä se fiks alinomaa on mukana. Eikä tuo selitys niin aivan mahdoton ollutkaan. Hänen mielestään ei Fix ollut eikä voinut ollakaan muu kuin salainen asiamies, jonka Mr. Foggin toverit Reform-klubissa olivat lähettäneet pitämään silmällä, että matka maailman ympäri tapahtuu säännöllisesti, aivan matkaohjelman mukaan. Niin se on, niin se on ihan varmaan. Huudahteli kunnon ranskalainen itsekseen myötäänsä oikein ylpeänä tarkasta älystänsä. Hän on vakoja, jonka nuo herrat ovat lähettäneet meidän kinterejämme Jotenkin halpamaista sentään. Vakoilla salaisesti sellaista rehellistä, suoraa miestä kuin Mr. Foggia. Älkääs huoliko, hyvät herrat, siellä Reform-klubissa. Tämä käy teille kalliiksi. Paspartu oli iloissansa keksinnöstänsä, mutta päätti kummikin olla puhumatta sanaakaan isännälleen peläten hänen tuntevan itsensä loukatuksi tästä toveriensa epäluulosta. Paspartuu päätti samalla myös vähän pistellä tuon tuostakin fiksiä sopivassa tilaisuudessa sopivalla tavalla. Keskiviikkona lokakuun 30. päivä illan suussa laski Rangoon ahtaaseen malakkasalmeen, joka erottaa samanimisen Niemen ja Sumatran saaren toisistaan. Kauniit vuoriset pikkusaaret estivät kumminkin näkemästä itse pääsaarta. Seuraavana aamuna kello neljä Rangoon poikkesi Singapurin satamaan, ennätettyään sinne puolta päivää aikaisemmin kuin säädetty oli. Täällä oli otettava hiiliä. Phileas Fogg kirjoitti matkakirjansa voittopalstaan puoli päivää ja astui tällä kertaa maihin MRS-audan kanssa, joka oli sanonut kernaasti tahtovansa kävellä jonkun tunnin. Fix epäilen Foggin jokaista askelta, seurasi salaa perässä. Paspartu nauroi sydämensä pohjasta nähdessään fiksin vehkeet ja meni tavallisille ostoksilleen. Singapurin saari ei ole iso, eikä suuremmoinen nähtä. Vuoria siinä ei näe ollenkaan. Kaikessa lakeudessaan on se kumminkin varsin soma. Se on kuin komea puisto, jossa kauniita teitä risteilee. Sievät vaunut edessä pari komeata hevosta, joita on tuotu maahan uudesta Hollannista, kiidättivät MRS Audaa ja Phileas Foggia tuuhealatvaisten palmujen ja hedelmöiväen neilikkapuiden siimeksessä. Euroopassa tavallisten orapihlajain sijassa oli täällä aitoina pippuripensaita. Saakopalmuja, kookospalmuja, suuria monihaaraisia sananjalkoja vaihteli myötäänsä tässä troopillisessa kasvistossa, muskottipuut täyttivät ilman hyvällä hajullaan ketteriä, irvisteleviä apinoita ei puuttunut metsistä, kenties ei tiikereitäkään suulleista. Saattaa oudoksua, ettei näitä ahnaita ja julmia petoja ole saatu sukupuuttoon hävitetyiksi näin pieneltä saarelta, mutta asia onkin se, että ne tulevat malakkasta uiden salmen yli. Ajeltuaan vaunuissa ympäristöillä kaksi tuntia palasivat MRS Auda ja hänen suojelijansa, joka oli katsellut ympärilleen näkemättä kumminkaan mitään takaisin kaupunkiin. Tämä on sekava ryhmä huononpäiväisiä taloja viehettävän puistojen suojassa, joissa kasvaa leipähedelmiä, ananaseja ja muita ihania hedelmiä. Kello kymmenen he palasivat laivalle. Koko ajan oli Fix heidän huomaamatansa seurannut heitä. Hänenkin oli täytynyt kuluttaa rahoja vaunujen vuokraamiseen. Paspartuu odotteli heitä ranguunin kannella. Kunnan palvelija oli ostanut muutamia tusinoita leipähedelmiä, mustanruskeita päältä ja tulipunaisia sisästä. Nämä hedelmät ovat herkkusuille oikeata nautintoa. Paspartuu tunsi olevansa onnellinen saadessaan tarjota niitä mrs audalle ja sai häneltä mitä sulimmat kiitokset. Kello 11 oli rangoon saanut hiiliruumansa täyteen, köydet päästettiin irti ja jonkun tunnin kuluttua olivat Malakkaniemen vuoret kadonneet näkyvistä, tuon saman niemen, jonka metsissä tavataan maailman komeimpia tiikereitä. Singapurista on noin 1300 peninkulmaa Hongkongiin, joka on pieni englantilainen alue Kiinan rannalla. Phileas Foggin tuli kulkea tämä matka korkeintaan kuudessa päivässä ennättääkseen höyrylaivalle, joka Hongkongista oli lähtevä Jokohamaan, Japanin etevimpään satamaan, marraskuun kuudes päivä. Rangoon oli kovassa lastissa. Singapurista oli tullut koko joukko uusia matkustajia, hinduja, siilonilaisia, kiinalaisia, malajilaisia, portugalilaisia, kaikki enimmäksi osaksi toisen luokan matkustajia. Ilma oli tähän saakka ollut hyvin kaunis, mutta nyt, viimeisellä kuun neljänneksellä, se muuttui. Meri rupesi pauhaamaan. Tuuli puhalsi toisinaan hyvinkin vinhasti, mutta onneksi kaakkoisesta, niin että laiva vain kulki sitä pikemmin. Hyvällä tuulella nostatti kapteeni purjeet. Rangoon oli taklattu prikiksi ja kun tuuli oli paisuttanut märssy ja mesanipurjeet ja sitä paitsi höyrykin teki tehtävänsä, niin edistyi Ranguunin matka hyvin joutuisasti. Sillä tavoin kuljettiin Anamin ja Kosin Kiinan ohitse lyhyessä ja varsin rasittavassa aallokossa. Mitä uhkaavammaksi ilma muuttui, sitä suurempaa varovaisuutta oli noudattaminen, välistä täytyi kulkea puolella koneella. Täten meni aikaa hukkaan, mikä ei kumminkaan näkynyt Phileas Fokkia pahoittavan. Paspartu oli kovin harmissaan. Kapteenissa oli vika, koneenkäyttäjässä oli vika, yhtiössä oli vika, sanalla sanoen kaikki, jotka tässä työntäivät matkustajia kuljettamaan, kaikki ne hän olisi kernaasti lähettänyt menemään niin pitkälle kuin tietä piisaa. Hänen malttamattomuuttansa lisäsi kaiketi myös kaasuliekki, joka aina vaan paloi hänen maksullansa talossa Saville Rovin varrella. Teillä on kaiketi hyvin kova kiire Hongkongiin. Kysäisi salapoliisi kerran Paspartuulta. Kova on, vastasi Paspartuu. Mr. Fokkilla on siis kiire päästäkseen höyrylaivassa Jokohamaan. Hirveän kiire. Te siis aina vaan uskotte tuota matkaa maailman ympäri. — Rujasti uskon, entäs Monsieur Fix? — Minä en usko sitä. — Lystikäs feitikka! Vastasi paspartuu ja iski silmää niin peräti viekkaasti. Tämä saattoi Fix paran ymmälle. Tuo veitikka teki hänet rauhattomaksi, hän ei osannut sanoa miksi. Olisikohan ranskalainen mitä arvannut? Fix ei tiennyt mitä ajatella. Eihän hänen ammatistaan tiennyt kukaan muu kuin hän itse. Mitenkä Paspartuu olisi siitä vihiä saanut? Mutta sittenkin hän oli noilla sanoillaan jotain tarkoittanut. Kunnan Paspartuu meni toisen kerran vielä pitemmälle, sillä hän ei malttanut olla puhumatta. Kuulkaas, Monsieur Fix, sanoi hän juonikkaasti, kun nyt tullaan Hongkongiin, niin kohtaaks meitä se kova onni, että te jätätte meidät. Enpä tiedä, vastasi Fix nolona, kenties. Voi sentään, sanoi Spartuu, olisipa suuri onni meille, jos te tulisitte mukaan, sillä näetteks, kun laivayhtiön asiamies on mukana, niin ei uskalleta matkalla kuhnailla. Tehän läksitte bombeihin asti vain, ja nyt olette pian Kiinassa. Amerikkaan ei ole Kiinasta enää pitkä matka, ja Amerikasta Eurooppaan on vain yksi askel. Fix katseli tarkastellen ranskalaista, jonka kasvoissa kuvastui erinomainen lystillisyys, niin että salapoliisikin rupesi nauramaan. Mutta paspartuu kerran vauhtiin päästyänsä, kysäisi, ansaitseeko hän muka paljonkin ammatissaan. Paljon ja vähän, vastasi Fix silmänsäkään räpäyttämättä. Toisinaan käyvät asiat hyvin, toisinaan huonosti, itse toki en matkojani maksa, sen hän ymmärrätte. Ymmärrän, ymmärrän niin vietävän hyvin, sanoi paspartu ja nauroi oikein sydämen pohjasta. Siihen puhe loppui. Fix meni kajuttaansa ja rupesi miettimään. Nähtävästi oli hänen ammattinsa saatu ilmi. Tavalla tai toisella oli ranskalainen saanut tietää hänen olevan salapoliisin. Mutta oliko hän ilmoittanut sen isännällensäkin? Oliko palvelija osallinen isäntänsä rikoksessa vai eikö? Oliko salaisuus saatu ilmi ja niin muodoin koko asia hukassa? Salapoliisi vietti monta pulmallista hetkeä, milloin luuli hän, että kaikki oli hukassa, milloin hän toivoi, ettei Fokkilla itsellään ole asiasta mitään tietoa. Lopulta Fix Parka ei tiennyt mitä ajatella. Hän rauhoittui kumminkin pian jälleen ja päätti puhua asiansa suoraan Paspartuulle. Ellei kaikki ole kunnossa Foggin vangitsemista varten Hongkongissa, ja jos Fogg tosiaankin rupeaa tekemään lähtöä sieltäkin, niin silloin Fix puhuu kaikki paspartuulle. Palvelija saattaa olla osallinen varkaudessa, ja silloin on kaikki hukassa, tahi on hän syytön, ja silloinhan hänen oma etunsa vaatii häntä jättämään varkaan oikeuden käsiin. Sillä kannalla oli asia näiden kahden välillä, ja heidän yllänsä liihoitteli Phileas Fogg majesteetillisen kylmäverisyytensä siivillä. Hän vain jatkoi rataansa maailman ympäri huolimatta vähäkään muista ympärillään olevista taivaankappaleista. Lähistellä oli kumminkin kiertotähti, jonka olisi luullut saaneen aikaan, niin kuin astronomit sanovat, joitakin häiriöitä tämän Kentlemannin sydämessä. Mutta ei, Nissis Audan viehättävät sulot eivät tehneet häneen mitään vaikutusta paspartuun suureksi ihmeeksi. Ja jospa mainittu kieltotähti olisi vaikuttanutkin joitakin häiriöitä Foktähden kulussa, niin olisi niitä ollut vaikeampi laskea kuin itse uranuksen häiriöitä, joiden avulla kumminkin Neptunus löydettiin. Niin siinä alituinen kummastelun aihe Paspartuulle, joka tuon nuoren rouvan silmissä luki niin paljon kiitollisuutta hänen isäntäänsä kohtaan. Ihan varmaan ei Phileas Foggilla ollut sydäntä sen enempää kuin mitä on tarvis sankariksi tullakseen, mutta rakastuakseen ei. Ei pieninkään seikka hänessä osoittanut, mitä hän parasta päästä mietiskeli näillä matkoillansa. Mutta Paspartuu oli lakkaamatta rauhatonna, peläten jonkun vastuksen kohtaavan. Kerran hän seisoi nojaten koneruumään ympärillä olevaan rautaristikkoon ja katseli mahtavan koneen liikkeitä. Äkkiä sattui aallokko kohottamaan laivan perää niin korkealle, että propeli nousi vedenpinnan yläpuolelle. Silloin hän näki varaventtiilin aukeavan ja höyryn syöksyvän ulos ihan ilman aikojaan. Mokomia hataroita henkireikiä. Virkkoi hän harmissaan. Onkos tämä muka kulkua? Senkin engelsmannit. Toisin on amerikkalaisten laita. Kyllähän heitä kattilat välistä kahdeksi lentää, mutta se vauhti, se vauhti. Luku 18. Phileas Fogg, Paspartuu ja Fix hoitavat asioitaan kukin tahollansa. Loppupuolella matkaa alkoi ilma käydä kovin pahaksi. Ruoteistuuli yltyi yltymistään hidastuttaen laivan kulkua. Rangoon keikkui hirveästi ja matkustajilla oli täysi syy vihata noita pitkiä. Mieltäkääntäviä aaltoja, joita tuuli nosti laidan puolelta. Marraskuun kolmas ja neljäs päivä tuuli muuttui myrskyksi. Vinhasti pieksivät tuulispäät merta. Ranguunin täytyi laskea isopurje alas ja kulkea puoli päivää vähennetyllä vauhdilla. Purjeet oli kääritty kokoon ja tuulet ne ulvoen vinkuivat nuorissa ja köysissä. Höyrylaiva kulki nähtävästi hitaammin, mahdollista oli, että se myöhästyi pari tai 30 tuntia, ehkäpä enemmänkin, ellei myrsky lakkaa. Tavallisella kylmäkiskoisuudellaan Fileas Fogg katseli myrskyistä merta, joka näkyi taistelevan aivan häntä vastaan. Ei hänen otsansa synkistynyt hetkeksikään, ja kumminkin saattoi parinkymmenen tunnin viivytys tehdä turhaksi hänen matkansa sen kautta, että hän tulisi Hongkongiin vasta joko laivan lähdettyä. Mutta tuohon hermottomaan mieheen ei näkynyt pystyvän malttamattomuus eikä ikäväkään. Näytti tosiaan kuin tämä myrsky kuuluisi hänen matkasuunnitelmaansa ja olisi ollut ennakolta arvattu. M.R.S. Auda, puhellessaan hänen kanssaan tästä pahasta ilmasta, huomasi hänen olevan yhtä tyynen kuin ennenkin. Fix katseli asiata toiselta kannalta. Myrsky oli hänen mieliinsä. Rajaton olisi hänen ilonsa ollut, jos Ranguunin olisi täytynyt poiketa johonkin satamaan tuulta pitämään. Kaikki viivytykset olivat hänelle tervetulleita, ne, kun pakottivat herra Foggin jäämään muutamiksi päiviksi Hongkongiin, sanalla sanoen vastatuulet ja vihurit, ne olivat hänen eduksensa. Meritauti häntä tosin hiukan vaivasi, mutta vähät siitä. Kun ruumis kimmurteli meritaudin tuskissa, iloitsi hänen sielunsa sanomattomasti. Helppo on arvata, missä vihan vimmassa paspartuu oli näinä koettelemuksen päivinä tähän saakka oli kaikki käynyt hyvin. Maat ja meret näyttivät tähän asti olleen liitossa hänen isäntänsä kanssa. Laivat ja rautatiet olivat totelleet häntä, tuulet ja höyry kilvan edistäneet hänen matkaansa. Oliko nyt sitten kovan onnen hetki lyönyt? Elämä tuntui paspartuusta jo kovin katkeralta, hänestä tuntui, kuin nuo 20 000 puntaa nyydettäisiin hänen kukkarostaan. Tuo myrsky häntä suututti, nuo tuulenvihurit saivat hänet raivoon, ja kernaasti hän olisi antanut selkään mokomaa pahanilkistä elementtiä. Poika parka! Fix salasi häneltä huolellisesti oman tyytyväisyytensä, ja hyvin hän siinä tekikin, sillä jos paspartuu olisi saanut vihiäkään Fixin mielihyvästä, niin ei vainkaan Fixille kunnian kukko olisi laulanut. Niin kauan kuin myrskyä kesti, ei Paspartuu lähtenyt ensinkään alas laivan kannelta. Hän ei malttanut pysyä kajuutassa, hän kiipeili mastoihin, hän auttoi kaikessa, notkeana ja sukkelana kuin apina, niin että laivaväen oikein ihmeeksi kävi. Satoja kertoja hän teki kysymyksiä kapteenille, perämiehelle ja matruuseille, jotka eivät voineet olla nauramatta noin tavattoman hätäyneelle miehelle. Paspartuu se tahtoi välttämättömästi saada tietää, kuinka kauan myrskyä vielä kestää. Hänelle osoitettiin silloin ilmapuntaria, joka ei näkynyt tahtovan nousta. Paspartuu silloin puisteli sitä aika lailla, mutta puntari parkaan, viattomaan instrumenttiin, ei näyttänyt pystyvän puistutukset eikä pahat sanat. Vihdoinkin taukosi myrsky marraskuun neljäs päivänä ja meri asettui. Tuuli kääntyi eteläiseksi ja siis myötäiseksi. Paspartuun kasvot kirkastuivat sitä mukaan kuin ilmakin. Purjeet vedettiin ylös ja rangoon jatkoi matkaansa ankaralla vauhdilla. Mutta koko viivytystä ei enää käynyt korvaaminen. Maa näkyi vasta kuudentena päivänä kello viisi aamulla. Phileas Foggin matkakirjan mukaan olisi laivan pitänyt tulla perille viides päivä, siis oli nyt 24 tuntia myöhästytty, ja Jokohaman höyrylaiva oli kaiketi jo lähtenyt. Kello kuusi tuli Rangoonille, ruotsi johdattamaan laivaa kapeata kulkuväylää myöten Hongkongin satamaan. Paspartuun teki mieli kysyä luotsilta, oliko Jokohaman laiva jo lähtenyt, mutta hän ei uskaltanut sitä tehdä, hän katsoi sittenkin parhaaksi toivoa vielä viimeiseen silmänräpäykseen saakka. Hän oli ilmoittanut rauhattomuutensa fiksille, joka koetti tuo kavala kettu. Lohdutella häntä sanoen, että saattaahan Mr. Fogg lähteä Jokohamaan seuraavassa höyrylaivassa. Siitäpas partuu suuttui ihan mustan puhuvaksi mutta jos ei paspartuu uskaltanut kysyä luotsilta, milloin höyrylaiva Jokohamaan lähtee, niin teki sen Mr. Fogg tyynenä ja levollisena kuin konsanaankin, katsottuansa ensin mitä Bradshaw sanoo. Huomisaamuna nousuveden tullessa, vastasi luotsi. Vai niin? Sanoi Fogg osoittamatta pienintäkään ihastusta. Paspartuu, joka seisoi hänen vieressään, olisi kernaasti langennut luotsin kaulaan, Fix olisi vielä kernaammin katkaisut saman kaulan. Mikä sen höyrylaivan nimi on? Kysyi Mr. Fogg. Karnatik vastasi luotsi. Eilenhän sen oli määrä lähteä. Niin kyllä, mutta sen täytyi korjata yhtä höyrykattiloistaan, ja sen vuoksi lähtö jäi huomiseksi. Kiitos, virkkoi Mr. Fogg ja astui rauhallisin askelin alas ranguunin salonkiin. Paspartuu sen sijaan otti Luotsin kädestä kiinni ja puristi sitä kovasti. Kuulkaas, Luotsi, te olette kelpo poika. Luotsi ei voinut ymmärtää, mikä se hänen vastauksissaan tuotti hänelle tuommoisen ystävyyden purkauksen. Hän puhalsi höyrypilillä ja ohjasi laivaa sonkkien, kalaveneiden ja kaikenlaisten alusten välitse, joita oli suuri joukko Hongkongin ahtailla vesillä. Kello yksi kävi Rangoon laiturin viereen ja matkustajat astuivat maihin. Merkillinen onni oli Phileas Fokkilla ollut muossansa. Ellei kattilaan olisi tullut vikaa, niin olisi Karnatik lähtenyt marraskuun viides päivä, joten Japanin aikovien olisi pitänyt odottaa kahdeksan vuorokautta seuraavan laivan lähtöä. Mr. Fogkilta oli tosin mennyt 24 tuntia hukkaan, mutta siitä hän ei saattanut olla haittaa jäljellä olevalle matkalle, sillä Jokohaman ja San Franciscon väliä kulkeva laiva oli välittämässä yhteydessä Hongkongin laivan kanssa eikä saanut lähteä Jokohamasta ennen tämän tuloa sinne. Vaikka siis Jokoamasta lähtevä laiva pääseekin matkalle kokonaista 24 tuntia myöhemmin, niin saattaahan se korvata tämän viivytyksen tyynellä merellä, jonka poikki sen on määrä kulkea 22 päivässä. Phileas Fogg oli Lontoosta lähtiessään ollut matkalla 35 päivää, aivan matkasuunnitelman mukaan, lukuun ottamatta puheena olevia 24 liikatuntia. Karnatik, kun oli lähtevä vasta seuraavana aamuna kello viisi, niin oli herra Foggilla 16 ja puoli tuntia aikaa ajaakseen asioitansa, se on MRS Audan asiaa. Laivalta lähdettäessä hän tarjosi kätensä rouvalle ja saattoi hänet palankiinin kantatuolin ruo. Hän tiedusteli kantajilta hotellia ja nämä osoittivat Hotel DU Clubiin. Palankiini läksi liikkeelle, Paspartuu perässä ja 20 minuutin kuluttua oltiin perillä. Vuokrattiin huone rouvalle ja Phileas Fogg piti huolen, ettei rouvalta mitään puuttuisi. Hän sanoi sitten heti kohta lähtevänsä kuulustelemaan MRS Audan sukulaista. Paspartuun hän käski jäädä siksi aikaa hotelliin, jottei rouvan tarvitsisi olla yksinään. Mr. Fogg meni pörssiin. Siellähän varmaankin tunnetaan sellainen herra kuin Jeeb, kaupungin rikkaimpia kauppamiehiä. kauppa välittäjä, jolta Mr. Fogg ensin tiedusteli, sanoi varsin hyvin tuntevansa tuon parsilaisen kauppamiehen, mutta kaksi vuotta sitten oli tämä muuttanut Kiinasta pois. Koottuaan täällä suuret rikkaudet oli hän muuttanut Eurooppaan, luultavasti Hollantiin, sillä sen maan kanssa hän parasta päästä oli kauppaa käynyt. Phileas Fogg palasi Hotel D.U. Clubiin. Siellä hän heti kohta pyysi päästä MRS Audan puheille ja sen enempää sanoja tuhlaamatta ilmoitti hänelle, ettei kunnioitettava Jejeev enää asukaan Hongkongissa, vaan oli kaiketikin muuttanut Hollantiin. Alussa MRS Auda ei vastannut mitään. Hän pyyhkäisi otsaansa kädellään ja ajatteli tuokion. Mitäs minä nyt teen, Mr. Fogg? Kysyi hän suloisella äänellänsä. — Tulette Eurooppaan tietysti, vastasi kentlemanni. — Mutta enhän saata olla vastuksina. — Ette ollenkaan ole vastuksina, te ette ensinkään tee haittaa matkaohjelmalleni. — Paspartuu. — Monsieur. Vastasi paspartuu. — Menkää Karnatikille ja ostakaa kolme hyttiä. Paspartuu ihastuneena siitä, että vieläkin saa matkustaa yhdessä tuon nuoren rouvan kanssa, joka oli niin ystävällinen hänelle, läksi heti paikalla Hotel DU-klubista. Luku 19. Paspartuu harrastaa liian paljon isäntänsä asiata, ja mitä sitten tapahtuu? Hongkong saari, joka tuli Englannin omaksi Nankingin sopimuksen mukaan sodan jälkeen vuonna 1842. Muutamassa vuodessa oli Englanti totuttuun tapaansa Nerolla ja Tarmolla perustanut sinne melkoisen kaupungin ja laittanut sataman, joka nimitettiin Victorian satamaksi. Tämä saari on kantonjoen suussa, noin 60 peninkulman päässä portugalilaisesta Makaon kaupungista, joka on toisella rannalla. Hongkong oli ehdottomasti voittava Makaon kaupungin kauppakilvassa ja nykyään kulkeekin Kiinan kauppa suurimmaksi osaksi Hongkongin kautta laivaveistämöt, hospitaalit, makasiinit, kirkkokoottilaista tyyliä, kivellä lasketut kadut, kuvernöörin asunto, kaikki tuo näyttää siltä, kuin olisi joku kaupunki kentin tai surreön kreivikunnasta siirretty tänne Kiinan rannalle, melkein vastaiselle puolen maapalloa. Kädet taskussa kulkipaspartuu paspartuu Viktorian satamaa kohti katsellen palankiineja, telttakattoisia rattaita ja kiinalaisia, japanilaisia, eurooppalaisia, joita suurin joukoin vilisi kaduilla. Pikkuista vailla oli täällä jälleen Bombay tai Kalkutta tai Singapur uudestaan nähtävänä. Englantilaisia kaupunkeja on niin kuin mikä vyö vedetty maapallon ympäri. Hän tuli Viktorian satamaan. Täällä, Kantonjoen suussa, oli aluksia jos miltä maailman haaroilta, englantilaisia, ranskalaisia, amerikkalaisia hollantilaisia, kaikenlaisia kauppa- ja sotalaivoja, japanilaisia ja kiinalaisia veneitä, sonkki, semppa, tankka ynnä muuta nimisiä, jopa kukkalauttojakin. Kävellessään huomasi paspartuu joukottain maan asukkaita, vanhoja ukkoja keltaisissa puvuissa. Hän meni parturin luokse ajattaakseen partansa oikein aalat sinoise kiinalaiseen tapaan ja sai sikäläiseltä Fikarolta kuulla, että nuo ukot olivat vähintään 80 vuoden iässä, jolloin heillä on oikeus käyttää vaatteissansa keltaista keisarillista väriä. Paspartuun mielestä tuo oli kovin hassua, vaikkei hän itsekään osannut sanoa miksi. Saatuaan partansa ajetuksi meni hän Karnatikin laiturille ja näki fiksin kävelevän siellä edestakaisin. Tämä ei häntä ensinkään kummastuttanut. Poliisimiehen kasvot osoittivat, että hän jälleen oli erehtynyt laskuissaan. Hyvä juttu, arveli huonosti käy Reform Clubin herrain. Hän astui fiksin luo iloisesti myhäillen, eikä ollut huomaavinaankaan tämän alakuloisuutta. Syytä olikin fiksillä olla alakuloinen, sillä tuota kirottua vangitsemiskäskyä ei ollut vielä täälläkään. Selvää oli, että se kulki hänen jäljessänsä kaupungista kaupunkiin, hänen täytyy siis vähän viivähtää, ennen kuin se ennättää tulla. Mutta kun Hongkong on viimeinen englantilainen kaupunkiherra Foggin matkalla, pääsee tämä tiehensä ikipäiviksi, jos ei fiksin onnistu pidättää häntä. No, Monsieur Fix, oletteko päättänyt lähteä meidän kanssamme hamaan Amerikkaan? Kysyi Paspartuu. Olen, vastasi Fix purren hammastaan. Hei! Huudahti Paspartuu purskahtaen nauramaan. Tiesin hän, ettette voi meistä luopua. Käykää hankkimassa itsellenne paikka laivassa, käykää. He menivät konttoriin ja ostivat neljä pilettiä mutta konttorissapa heille ilmoitettiin, että koska kattila jo oli saatu korjatuksi, niin laiva lähtee jo samana iltana kello kahdeksan eikä seuraavana aamuna, niin kuin ensin oli ilmoitettu. Sitä parempi, sanoi Paspartuu. Tuopa oli hauska uutinen isännälleni. Menenpä ilmoittamaan hänelle. Nyt Fix teki rohkean päätöksen sanoa kaikki tyyni Paspartuulle. Tämähän oli ainoa keino saada pidätetyksi Phileas Fogg muutamia päiviä Hongkongissa. Konttorista tultuansa hän kutsui Paspartuun kahvilaan juomaan lasillisen viiniä. Paspartuulla, kun oli hyvä aika, niin hän suostui. Lähellä laituria oli kahvila eli polttohuone. Se, kun näytti varsin hauskalta, niin he menivät sisään. Kauniin salin perällä oli vieretysten useampia telttavuoteita, joissa monta ihmistä makasi. Noin 30 miestä oli istumassa pienten, vihvilästä punottujen pöytäen ääressä. Muutamat joivat haarikoista englannin olutta tai porteria, toisilla oli edessään pullollinen likööriä, tai kiniä tahi konjakkia. Suurin osa poltti punaisia piippuja, joihin oli pantu ruusuveden sekaista oppiumia. Silloin tällöin näkyi joku polttaja vaipuvan hervotonna pöydän alle, ja heti kohta kiiruhtivat palvelijat saapuville, ja veivät hänet vuoteelle entisten makaajain viereen. Parikymmentä juopunutta makasi sillä lailla vieretysten huumauksen viimeisessä asteessa. Fix ja Paspartu huomasivat tulleensa muutamaan noista Kiinan kuuluisista polttohuoneista. Niissä käy ahkerasti poloisia tutisevia, laihoja, tylsistyneitä, kalteita olentoja, joille Englanti vuosittain myy 260 miljoonan markan edestä huumaavaa oppiumia. Inhottavia miljoonia, jotka on kerätty lähimmäisten halvinpain himojen tyydyttämisellä. Turhaan on Kiinan hallitus koettanut kovilla lainsäännöillä estää tätä väärinkäytöstä. Poppiumia eivät ensi alussa käyttäneet muut kuin varakkaat, mutta heistä levisi tuo hurja tapa alhaisimpiinkin kansanluokkiin, ja nyt on myöhästä estää sen tuhotöitä. Poppiumia poltetaan kaikkialla ja alinomaa Kiinan valtakunnassa. Miehet ja naisetkin käyttävät tätä julmaa nautintoa, ja ken vaan on tottunut vetämään henkeensä tätä huumaavata savua, se ei enää voi luopua siitä saamatta kovia vatsankipuja. Kova polttaja saattaa polttaa kahdeksankin piippua päivässä, mutta sellaiset eivät eläkään kuin viisi vuotta. Tämmöiseen polttohuoneeseen olivat Fix ja Paspartuu tulleet virvoittelemaan. Paspartuulla ei ollut rahoja mukanaan, mutta hän toivoi suorittavansa velkansa Fixille myöhemmin, milloin aika ja paikka myöten antaa. Tilattiin kaksi pulloa portviiniä. Ranskalainen näytti kyllä osaavansa antaa kelpo viinille asianmukaisen kunnian. Fix sitä vastoin joi vähän ja tarkasteli mitä suurimmalla huolella paspartuuta. Juteltiin kaikenlaisista asioista, erittäinkin siitä, kuinka hauska muka oli, että Fix lähtee samalla höyrylaivalla kuin hekin. Juuri kun puhe oli kääntynyt siihen, että höyrylaiva lähtee aikaisemmin kuin ensin oli määrätty, nousi paspartuu mennäkseen ilmoittamaan sitä isännälleen. Viinikin oli jo juotu. Fix pidätti häntä. Malttakaa hetkinen, sanoi hän. Onko teillä jotakin sanomista, Monsieur Fix? On ja hyvin tärkeätä. Hyvin tärkeätäkö? virkkoi paspartuu juoden viimeisen viinitilkan lasistansa. Tärkeät asiat jätämme huomiseksi. Tänään ei minulla ole aikaa. Asia koskee isäntäänne, sanoi Fix. Paspartuu loi häneen tutkivan silmäyksen. Fiksin kasvot osoittivat jotakin erinomaista. Hän istahti. No mikä tärkeä asia teillä nyt on? Kysyi hän. Fix laski kätensä hänen olalleen ja sanoi matalalla äänellä. Olette kai arvannut, kuka olen. Mitä vielä? Vastasi Paspartuu nauraen. Sitten puhun teille kaikki. Koko tuon jutun tunnen pitkin ja poikki, veli hyvä. Asia ei ole niin kovin konstikas. Puhukaa kumminkin, mutta kaikissa tapauksissa sanon teille suoraan, että herrat ovat viskanneet rahansa aivan kuin veteen. Veteenkö? Sittenpä ette tiedäkään, kuinka suuri tuo summa oli. Tiedän, Maar. 20 000 puntaa. 50 ja 5 000, vastasi Fix puristaen toisen käsivartta. Mitä? Huudahti Paspartuu, olisiko herra Fogg uskaltanut. 55 000. No niin, sitä suurempi syy kiirehtiäkseni. Hän nousi jälleen. Niin, 55 000 puntaa. Jatkoi Fix pakottaen hänet istumaan, tilattuaan konjakkia. Ja jos minun onnistuu, niin saan 2000 puntaa palkinnoksi. Tahdotteko auttaa minua, niin saatte 500. Auttaa teitä, niinkö? Huudahti paspartuu avaten silmänsä tavattoman suuriksi. Niin auttaa minua pidättämään herra Foggia täällä muutamia päiviä. Soo vai sellaista te minulle ehdotatte, virkkoi paspartuu. Ei vainen siinä kylläksi, että seuraatte isäntääni ja piätte hänen rehellistä käytöstänsä epäluulon alaisena vai tahtovat ne gentlemanit vielä päälle päätteeksi laittaa esteitä hänen tielensä. Oikein mua hävettää heidän puolestaan mitä te oikeastaan tarkoitatte? Kysäisi Fix. Sitä minä tarkoitan, että tuommoinen käytös on hyvin huonoa. Se on niin paljon kuin rosvoina karata Monsieur Foggin kimppuun ja kiskoa rahat hänen taskustaan. Se se juuri onkin aikomus. Mutta tuohan on häijyä juonta kiljaisi paspartuu yhä enemmän innostuen konjakista, jota Fix kaatamistaan kaateli hänen lasiinsa ja jota hän joi itsekään sitä huomaamatta. Tuohan on häijyä Paulan viritystä ja keltä. Hyi sellaisia gentlemanneja. Sellaisia tovereita. Fix alkoi joutua ymmälle. Niin tovereilta juuri. Jatkoi paspartuu. Reform jäseniltä. Muistakaa Monsieur Fix, että isäntäni on kunnon mies ja että, jos hän on lyönyt vedon, niin luonnollisestihan hän koettaa voittaa sen. Mutta kenenkästä sitten luulette minun olevan? Kysyi poliisimies ja loi terävän katseen paspartuuhun. Kenenkäkö? Tietysti te olette reformklubilaisten lähettämä vakoja, jonka tulee pitää silmällä isäntäni matkaa. Huono toimi, uskallan sanoa kyllähän minä arvasin, mikä mies te olette, vaikken vielä ole tahtonut sitä herra Foggille sanoa. Eiköhän sitten tiedä koko asiasta mitään. Ei niin mitään, vastasi Paspartuu ja tyhjensi jälleen lasinsa. Fix raapaisi päätään. Hän ei tiennyt oikein, pitikö hänen jatkamään puhetta. Paspartuu näkyi tosiaankin erehtyneen, mutta sepä se juuri nosti uusia vaikeuksia hänen tielleen. Ranskalainen oli puhunut totta, sen huomasi selvästi, hän ei ollut osallinen isäntänsä rikoksessa. Hyvä, arveli hän itsekseen, sitten hän minä saan hänet puolelleni. Fix vakaantui entisessä päätöksessänsä. Aikaa ei enää ollut viivytellä. Maksoi mitä maksoi, Fog oli pantava Hongkongissa kiinni. Kuulkaas, sanoi Fix nopeasti, kuulkaa nyt hyvin tarkasti. Minä en ole mikään reformklubilaisten asiamies, niin kuin luulette. Ette vainen, sanoi Paspartuu irvistellen. Minä olen salapoliisi, joka olen saanut toimekseni. Tekö salapoliisi? Tässä on valtuuskirjani, sanoi Fix ja näytti Paspartuulle paperin, jonka oli allekirjoittanut poliisilaitoksen ylipäällikkö Lontoossa. Paspartuu oli äinistynyt hän katsoi fiksiin voimatta sanaakaan sanoa. Herra Fokkin veto jatkoi fix on pelkkää veruketta vain, jolla hän on pettänyt teidät ja toverinsa reformklubissa, sillä hänen etunsa vaati saada teidät puolellensa osalliseksi rikokseensa aivan tietämättänne. Mutta miksi? Kysyi Paspartuu. Asia on seuraava, viime syyskuun 28. päivä varastettiin Englannin pankista 55 000 puntaa. Varkaan tuntomerkit ovat tässä, näettekö, ne sopivat ihan täsmällensä herra Foggiin. — Mahdotonta, sanon minä, mahdotonta. Huudahti Paspartuu lyöden lujan nyrkkinsä pöytään. — Minun isäntäni on rehellisin ihminen maailmassa. — Mistä te sen tiedätte? sanoi Fix. Ettehän häntä tunnekaan. Tehän tulitte hänen palveluksensa samana päivänä kuin hän läksi, vetäen mielettömiä verukkeita matkansa syyksi, ja läksi suin päin ilman matkakapineita, mukanansa suuren suuri summa pankin seteleissä. Uskallatteko tosiaankin väittää häntä rehelliseksi mieheksi? Uskallan, uskallan, kertoi Paspartuu parka koneenomaisesti. Kenties tahdotte, että teidät otetaan kiinni osallisena rikokseen. Paspartuu tarttui molemmin käsin päähänsä. Häntä olisi tuskin voinut tuntea. Fiksiin ei hän uskaltanut katsahtaakaan. Fileas Fogg varas, niinkö? Hänkö, audan pelastaja? Hänkö, tuo Antelias, kelpo mies? Ja kumminkin viittailee vähän sinne päin. Paspartuu koetti mielestään karkoittaa tuommoiset epäluulot. Hän ei tahtonut uskoa isännästään niin pahaa. Mitä te sitten minusta tahdotte? Kysyi hän ponnistaen viimeisetkin voimansa. Katsokaas, minä olen seurannut herra Foggia aina tänne saakka, mutta en ole vieläkään saanut käsiini pyytämääni vangitsemiskäskyä. Auttakaa te minua viivyttämään häntä täällä. Minäkö, ettäkö minä? Niin pannaan puoleksi 2000 puntaa, jotka pankki on luvannut palkinnoksi. En koskaan. Vastasi Paspartuu yrittäen nousemaan, mutta vaipuen alas jälleen. Hän tunsi päänsä kovin raskaaksi ja voimiensa rauenneen. Monsieur Fix, puhui hän sopertain, vaikka kaikki tuo, mitä olette puhunut, olisikin totta, vaikka minun isäntäni olisikin varas, jota ajatte takaa, vaikka minä väitän sitä vastaan, niin minä, hänen palvelijansa, minä olen nähnyt hänen olevan hyvän ja jalomielisen miehen. Häntä en petä, en, vaikka saisin kaiken maailman kuullat. Minä olen maasta, semmoisesta, missä ei senkaltaista leipää syödä. Ette siis suostu. En. Älkää sitten oko tietääksennekään kaikesta tästä, mitä olen puhunut. Ryypätään. Ryypätään. Paspartuu tunsi juopuvansa yhä enemmän. Fix oli päättänyt erottaa hänet herra Foggista ja tahtoi ajaa asiansa perin pohjin. Pöydällä oli muutamia opiumipiippuja. Fix pisti salaa yhden semmoisen Paspartuun käteen. Tämä rupesi polttamaan ja pian vaipui hänen päänsä raskaana rintaa vasten nyt arveli Fix katsoen hervotonta paspartuuta, nyt ei herra Fog saa tietoa Karnatikin lähdöstä, ja jospa hän lähtisikin, niin ei ainakaan tuo pahuksen ranskalainen joukkoon joudu. Maksettuaan viinit ja piipun hän meni tiehensä. Luku 20, Fix yhtyy Fileas Foggin kanssa yhteen. Tällä välin mitään pahaa aavistamatta käveli Mr. Fogg MRS-audan kanssa kaupungilla sitten kuin MRS Auda oli vastaanottanut hänen tarjouksensa viedä hänet Eurooppaan, oli Mr. Foggin täytynyt ryhtyä hankkimaan kaikkia noin pitkälle matkalle tarvittavia kapineita. Englantilainen gentlemani saattaa kyllä matkustaa maailman ympäri pieni matkalaukku kädessä, mutta toisin on naisihmisen laita. Senpä vuoksi täytyi ostaa vaatteita ja mitä muuta matkalla tarvittaisiin. Herra Fogg teki kaiken tämän omituisella tyyneydellänsä, ja kun nuori rouva, kainostuen niin suuresta ystävällisyydestä, pyyteli anteeksi tai kielteli, vastasi Fog aina samoilla sanoilla. Se kuuluu minun matkaohjelmaani. Ostokset suoritettuansa he palasivat hotelliin ja söivät päivällistä hienossa Tabled Hotessa. Nissis Auda, joka oli hieman väsynyt, meni huoneisiinsa, puristettuansa A. Langlaise, uljaan pelastajansa kättä. Kunnioitettavan gentlemanin illanviettona oli Times ja Illustrated London News. Jos hän olisi milloinkaan mitään voinut kummastella, niin olisi hänen ainakin täytynyt kummaksensa panna sitä, ettei palvelijaa vielä kuulunut kotiin maatapanon aikana. Mutta tietäessään höyrylaivan lähtevän Jokohamaan vasta huomisaamuna, ei hän asiasta sen enempää lukua pitänyt. Aamullakaan ei vielä kuulunut paspartuuta. Mitä kunnon kentlemani lienee arvelut saatuaan tietää, ettei hänen palvelijansa ollut käynytkään hotellissa, sitä ei kukaan voi sanoa. Herra Fogg otti matkalaukkunsa, ilmoitti MRS-audalle ajan olevan lähteä ja tilasi palankiinin. Kello oli silloin kahdeksan ja karnatikin oli määrä lähteä nousuveden tultua kello puoli kymmenen. Mr. Fogg ja MRS Auda nousivat mukavaan palankiiniin, matkakapineet seurasivat käsirattailla perässä. Puolen tunnin kuluttua he saapuivat venelaiturille, mutta siinä Mr. Fogg sai tietää karnatikin lähteneen edellisenä iltana. Mr. Fogg oli tänä aamuna toivonut kohtaavansa palvelijan sekä höyrylaivan, nyt hän ei kohdannut kumpaistakaan. Mutta ei harmin värettäkään näkynyt hänen kasvoillansa, ja MRS Audalle, joka rauhatona katseli häntä, virkkoi hän vain. Tuli este, madam, ei muuta mitään. Tällöin läheni häntä mies, joka tarkasti silmäili häntä. Tämä oli salapoliisi Fix, joka tervehdittyään sanoi ettekö te, Monsieur, ole, niin kuin minäkin, matkustajia, jotka eilen tulivat tänne rangoonilla? Olen, vastasi Fogg kylmästi, mutta en tiedä, kenen kanssa. Suokaa anteeksi, luulin kohtaavani täällä palvelijanne. Tiedättekö, missä hän on? Kysyi nuori rouva. Kuinka? Vastasi Fix, olen hämmästyvinään, eikö hän ole mukana? Ei, vastasi MRS Auda. Häntä ei ole näkynyt sitten eilispäivän. Olisiko hän yksinään mennyt karnatikille ilman meitä? Ilman teitäkö, madam? Vastasi poliisimies. Mutta sallikaa kysyäni, oliko teidän sitten aikomus lähteä karnatikilla? Oli kyllä. Niin minunkin, mutta pitipäs vaan tulla tällainen kiusa. Karnatik sai höyrykattilansa korjatuksi pikemmin kuin oli luutu, ja läksi Hongkongista 12 tuntia ennen määrättyä aikaa ilmoittamatta siitä kellekään mitään, ja nyt täytyy odottaa kahdeksan päivää ennen kuin toinen höyrylaiva lähtee. Lausuessaan nuo sanat kahdeksan päivää tunsi Fix sydämensä sykähtelevän riemusta. Kahdeksan päivää! Fog on viipyvä Hongkongissa kahdeksan päivää vangitsemiskäsky tulee siinä ajassa kyllä perille. Viimeinkin näytti onni alkavan hymyillä lain edustajalle. Mutta kuvailkaapa hänen hämmästyksensä, kun hän kuuli Phileas Foggin virkkavan tyynesti. Onhan luullakseni muitakin laivoja Hongkongin satamassa kuin Karnatik. Mr. Fogg tarjosi käsivartensa MRS-audalle ja käänsi askeleensa satamaan, tiedustellaksensa muita laivoja. Fix seurasi kovin rauhatonna. Olisi luullut hänen olevan kiinnisidotun Mr. Foggiin. Mutta Onni näkyi tosiaankin hyljenneen tuon kentlemannin, jota se tähän saakka oli suosinut. Phileas Fogg käveli kokonaista kolme tuntia satamassa ristiin rastiin, lujasti päätettyään vuokrata, jos ei muu auttaisi, vartavasten laivan jokohamaan. Mutta hän näki ainoastaan laivoja, jotka joko ottivat tai purkivat lastia, ja jotka siis eivät olleet valmiita lähtemään. Fix rupesi jälleen toivomaan. Mr. Fogg ei kumminkaan ollut millänsäkään, vaan kyseli kyselemistään, ja olisi tätä tehden mennyt vaikka hamaan makaon asti. Mutta äkkiä astui muuan merimies hänen luokseen. Tahdotteko venettä, armollinen herra, kysyi merimies lakki kourassa. Onko teillä venettä, joka olisi valmis lähtemään? Kysyi herra Fob. On kyllä, armollinen herra, luotsikutteri numero 43, paras koko joukosta. Kulkeeko hyvin? Kahdeksan tai yhdeksän peninkulmaa tunnissa. Tahdotteko nähdä sitä? Tahdon. Vene on kyllä oleva mieliinne, sen takaan. Suvaitsette kai tehdä pienen huvimatkan merellä. Pitkän matkan! Minne asti? Tahdotteko viedä minut jokohamaan? Merimies suu auki ja silmät selällään, katsoi häneen. Leikkiä hän laskette, armollinen herra, sanoi hän. En laske leikkiä. Minä myöhästyin karnatikilta ja minun täytyy olla jokohamassa viimeistään tämän kuun 14. päivä ennättääkseni höyrylaivaan, joka lähtee San Franciscoon. Ikävä juttu, sanoi Luotsi, mutta mahdotonta. Minä tarjoan teille sataa puntaa päivältä ja palkinnoksi 200 puntaa, jos päästään määrättynä aikana perille. Ihanko totta? Kysäisi Luotsi. Ihan, vastasi Mr. Fogg. Luotsi astui muutamia askelia. Hän katseli merta, hänessä näkyi selvästi taistelevan toisella puolen halu saada omakseen suunnaton rahasumma ja toisella puolen pelko niin pitkälle matkalle lähteä. Fix oli hirveässä tuskassa. Sillä välin oli Mr. Fogg kääntynyt MRS-audan puoleen. Ettehän pelkää, madam? kysyi hän. Teidän seurassanne en, Mr. Fogg, vastasi toinen. Ruotsi astui jälleen gentlemanin eteen käännellen ja väännellen hattuaan käsissänsä. — No, Luotsi? kysyi herra Fogg. — Niin, armollinen herra, vastasi Luotsi, en saata panna väkeäni, itseäni enkä teitäkään alttiiksi vaaroille niin pitkällä matkalla tähän vuoden aikaan pienessä aluksessa, joka vetää tuskin kahtakaankymmentä tonnia. Sitä paitsi emme kumminkaan ennättäisi oikeaan aikaan, sillä Hongkongista Jokohamaan on 1650 peninkulmaa. Ei ole kuin 1600, huomautti herra Fogg. Yksi kaikki. Fix tunsi helpotusta. Mutta lisäsi luotsi, kenties menisi asia lukkoon toisella tavalla. Fix oli tukehtua. Millä tavalla? Kysyi Phileas Fogg. Nagasakiin, joka on Japanin eteläpäässä, on Hongkongista 1100 peninkulmaa, mutta Shanghaihin ei ole kuin 800. Viimeksi mainitulla matkalla sopii pysytellä lähellä Kiinan rannikkoa, ja siitä on iso etu, sitä isompi, koska merenvirta siinä käy pohjoiseen. Kuulkaa, luotsi, sanoi Phileas Fogg, joko hamassa minun täytyy laivalle ennättää eikä Shanghaissa eikä Nagasakissa. Mitä se tekee? Vastasi luotsi. Postilaiva San Franciscoon ei lähde Jokohamasta, se vain poikkeaa Jokohamaan ja Nagasakiin, mutta Shanghaista se oikeastaan lähtee. Tiedättekö sen varmaan? Ihan varmaan. Ja milloin se lähtee Shanghaista? Tämän kuun 11. päivä kello seitsemän illalla. Meillä on siis vielä neljä päivää, se on 96 tuntia, ja kulkien keskimäärin kahdeksan peninkulmaa tunnissa, jos nimittäin tuuli on myötäinen ja meri rauhallinen, ennätämme kyllä hyvissä ajoin perille. Milloin voisitte lähteä? Tunnin kuluttua. Täytyy ensin ostaa ruokavaroja ja panna kaikki kuntoon. Päätetty siis. Tekö laivuri olette? Niin olen, John Bunsby, Tankaderen laivuri. Tahdotteko käsirahaa? Jos suvaitsisitte, niin. Kas 200 puntaa etukäteen. Monsieur lisäsi Phileas Fogg kääntyen Fiksiin, jos tahdotte käyttää tilaisuutta. Olin juuri nöyrimmästi pyytää teiltä sitä, Monsieur, sanoi Fix päättävästi. Hyvä. Puolen tunnin kuluttua olemme laivalla. Mutta kuinka käypas partuu paran? Kysäisi MRS Auda kovin levotonna hänestä teen hänen edukseen minkä voin, vastasi Phileas Fogg. Sillä välin kuin fix hermostuneena, kuumeisena, kiihkoisena astui Luotsin alukseen, menivät toiset kaksi Hongkongin poliisivirastoon, jossa Phileas Fogg ilmoitti Paspartuun tuntomerkit ja talletti sinne rahasumman matkarahoiksi Paspartuulle kotimaahan. Samoin teki hän Ranskan konsulivirastossa. Sen jälkeen vei palan kiinni heidät hotelliin, josta matkakapineet otettiin, ja vihdoin jouduttiin takaisin satamaan. Kello löi kolme. Ruotsialus numero 43 oli valmiina lähtöön laivaväki oli paikoillansa, ruokavarat oli ostettu. Tankadere oli vähäinen, erittäin sievä kutteri, 20 tonnin vetoinen, somasti ja sievästi laitettu, se näytti kilpajahdilta. Kiltävät vasket, galvanoidut raudat, kansi valkoinen kuin norsunluu kaikki osoitti, että laivuri John Bunsby oli siisteyttä rakastava mies. Molemmat mastot olivat hiukan takanojassa, purjeita oli kaikenlaisia, niin että kyllä oli toivoa matkan edistymisestä kelpo tuulella. Tankadere olikin jo monta kertaa voittanut palkintoja kilpapurjehduksissa. Laivaväkeä oli, paitsi laivuria John Bunsbytä, neljä miestä. Nämä olivat uljaita, kokeneita merimiehiä, uskalsivat kovassakin ilmassa ulapalle ja tunsivat tyyten tarkoin nämä purjehdusväylät. John Bunspy, noin viiden viidettä vuoden ikäinen, oli lujavartaloinen mies, iho ruskeaksi ahavoitunut, katse vilkas, kasvojen piirteet tarmokkaat. John Bunspy olisi herättänyt luottamusta jo ensisilmäyksellä kenessä hyvänsä. Mr. Fogg ja M.R.S. Auda astuivat alukseen. Fix oli jo siellä. Perällä oli vähäinen, neliskulmainen kajuutta, sisustettu sohvilla joka seinällä. Keskellä lattiata oli pöytä ja pöydällä heiluva lamppu. Kaikki oli vähäistä, mutta somaa. — Mieleni on paha, etten saata tarjota teille tämän parempaa, sanoi Mr. Fog Fixille, joka kumarsi ääneti salapoliisista tuntui hieman nöyryyttävältä käyttää tällä lailla hyödykseen herra Foggin kohteliaisuutta. Erittäin kohtelias konna, ajatteli Fix, mutta konna sittenkin. Kello kolme ja kymmenen minuuttia nostettiin purjeet. Englannin lippu liehui maston nenässä. Matkustajat olivat laivan kannella. Mr. Fogg ja MRS Auda loivat vielä viimeisen silmäyksen rannalle, katsellen, eikö paspartuuta näkyisi, mutta turhaan. Fix ei ollut oikein levollinen. Mitäs jos paspartuu, jota hän oli niin pahasti kohdellut, sattumalta tulisi rannalle? Siinä syntyisi selityksiä, varsin vähän edullisia salapoliisille. Mutta ranskalaista ei näkynyt, hän oli epäilemättä edelleen horroksissa opiumista. John Bunsby nostatti ankkurin, tankaderen, purjeet paisuivat, ja pian se kiiti ulos Hongkongin satamasta keikkuen aaloilla. Luku 21 Tankaderen laivuri on menettämäisillään luvatun palkinnon. Olipa tosiaankin uskallettua tämä 800 peninkulman merimatka niin pienellä aluksella ja erittäinkin tähän aikaan vuodesta. Kiinan purjehdusvedet ovat hyvin vaarallisia niissä, kun tuulet äkkiä heittelevät suunnasta toiseen, lietenkin päivän tasauksen aikaan, ja nythän oli vasta marraskuu alulla. Ruotsin olisi arvattavasti ollut edullisempi viedä matkustajat aina Jokohamaan, koska hän sai niin hyvän päiväpalkan. Mutta kovinpa mieletöntä olisi ollut lähteä tuommoiselle retkelle, rohkeata jo oli matka Shanghaihinkin mutta John Bunspy luotti aluksensa, joka kiiti kuin sotka aaltojen harjoja pitkin, ja siinä hän kenties olikin oikeassa. Illan suussa samana päivänä oli Tankadere päässyt Hongkongin oikulisista väylistä. Minun ei tarvinne, sanoi Phileas Fogg kutterin laskiessa ulapalle, muistuttaa, että kulkua on jouduttaminen niin paljon kuin mahdollista. Luottakaa minuun, armollinen herra, vastasi John Bunspy purjeita vedämme ylös, minkä tuuli suinkin sallii. Prammipurjeista ei olisi nyt kuin pelkkää haittaa. Tuo on teidän ammattianne, ei minun, minä luotan teihin. Phileas Fogg seisoi hajasäärin, kuni oikea merimies, horjahtamatta, ja katseli aaltoilevaa merta. Nuori nainen istui hänen takanaan ja katseli surumielin kauas mahtavalle ulapalle, jonka yli hämärä laskeutui ja jonne hän nyt kiiti heikossa puressa. Hänen päänsä päällä valkoiset purjeet paisuelivat, kuljettain häntä ulos avaruuteen kuni siivet. Tuntui kuin olisi kutteri lennossa kiitänyt ilmojen halki. Tuli yö. Kuu kävi ensimmäistä neljännestään, sen heikko valo oli pian sammuva usvaan taivaan rannalla. Pilviä nousi idästä peittäen jo nyt osan taivaan kantta. Ruotsi oli sytyttänyt lyhtynsä yhteentörmäyksen estämiseksi, sillä näillä vesillä useinkin tulee aluksia vastakkain satamain läheisyydessä. Yhteentörmäyksiä tapahtuukin joskus, ja semmoisessa kohtauksessa olisi Ruotsin pursi varmaankin mennyt pirstaleiksi. Fix istui kokoomusassa ajatuksissaan. Hän pysyi loitompana, tuntien kyllä Foggin harvapuhaisuuden. Muutenkin oli hänen hankala haastella sen miehen kanssa, jolle hän oli kiitollisuuden velassa. Hän oli nyt varma, ettei herra Fogg jää Jokohamaan, vaan heti paikalla lähtee sieltä laivassa San Franciscoon päästäksensä siten Amerikkaan, tuohon avaraan maahan, jossa hän kyllä osaa välttää kiinnijoutumisen. Fog on suunnitellut matkansa merkillisen hyvin. Tavallinen varas olisi suoraa päätä kiirehtinyt Yhdysvaltoihin, mutta Fogg oli lähtenyt kiertoteitä ja kulkenut kolme neljännestä maapallosta päästäksensä sitä varmemmin Amerikan määnterelle, jossa hän rauhassa ja levossa oli nauttiva pankin rahoja, näytettyään ensin poliisille pitkän nenän. Mutta mitä tekee Fix, kun Yhdysvaltoihin on tultu? Päästääkö hän Foggin näkyvistänsä? Ei tuhat kertaa ei. Hän seuraa häntä, kunnes on saanut luovutuskirjan. Se on hänen velvollisuutensa, ja sitä hän koettaa täyttää viimeiseen silmänräpäykseen asti. Oli miten oli, se ainakin oli onnellinen seikka, ettei Paspartu enää ollut isäntänsä luona. Heidän viimeisen keskustelunsa jälkeen oli fiksille tuiki tärkeätä, etteivät isäntä ja palvelija enää milloinkaan näkisi toisiansa. Phileas Fogg ei voinut olla ajattelematta niin kummallisesti kadonnutta palvelijaansa. Hänestä näytti lopulta mahdolliselta, että Paspartuu viimeisessä silmänräpäyksessä sittenkin oli mennyt karnatikille. Samoin arveli MRS Audakin, joka suuresti kaipasi kunnon Paspartuuta. Mahdollistahan siis on, että he kohtaavat hänet Jokohamassa, ja jos hän kerran on sinne saapunut, niin helppohan on löytää hänet sieltä. Kello kymmenen maissa rupesi tuuli käymään kovemmaksi. Parasta kenties olisi ollut reivata purjeita, mutta luotsi tarkasteli taivasta ja antoi purjeiden olla paikoillaan. Muutoin oli tankadere syvässä kulkeva alus ja kaikki oli varattuna niin, että vihurimyrskyn tullessa voi purjeet heti laskea alas. Puoliyön aikana menivät Phileas Fogg ja Auda Rouva Kajuuttaan. Fix oli mennyt sinne jo ennen ja makasi sohvalla. Ruotsi oli väkinensä koko yön kannella. Seuraavana aamuna marraskuun kahdeksas oli kutteri kulkenut toista sataa peninkulmaa. Loki laskettiin tuon tuostakin mereen ja ilmoitti purren keskimäärin kulkevan 8-9 peninkulmaa tunnissa. Aluksella oli nyt kaikki purjeet päällä ja nopeus korkeimmillaan. Jos vaan tuuli samanlaisena pysyy, niin on heillä kaikki edut puolellaan. Tankadere pysytteli tänä päivänä lähellä rantaa, siinä, kun merenvirta kulki pohjoista kohti. Rannikko, jonne oli korkeintaan viisi peninkulmaa, näkyikin vielä, vaikka hyvin epäselvästi vasemmalta. Tuuli puhalsi maalta päin, eikä merikään aaltoilut niin ankarasti, ja tämä oli edullista, sillä pienten pultten kulkua meren aaltoileminen hidastuttaa puolen päivän aikaan laimeni tuuli vähäsen ja kääntyi kaakkoiseksi. Ruotsi vedätti prammipurjeet, mutta kahden tunnin kuluttua piti ne jälleen vetää kokoon, sillä tuuli yltyi. Mr. Fogg ja nuori rouva, joka kaikeksi onneksi oli päässyt meritautia kokemasta, söivät hyvällä halulla murkinaa. Fiksille tarjottiin myös, ja hän ottikin tarjouksen vastaan, tietäen pohjalastin olevan tarpeellista sekä vatsoille että aluksille, Hieman vastahakoista tuo kumminkin oli. Kulkea tuon miehen maksulla ja syödä hänen ruokaansa, se ei ollut oikein kaunista. Hän söi kumminkin, kiiruimman kaupassa kyllä, mutta söi sittenkin. Aterian jälkeen hän katsoi tarpeelliseksi ottaa herra Foggin syrjään ja sanoi, Monsieur. Tätä Monsieur-sanaa lausuessaan hän tunsi huuliansa käyvän vähän kurttuun, ja olipa niin ja näin, ettei hän nyt jo tarttunut tuota Monsieuria kaulukseen. Monsieur, te olitte hyvin kohtelias, kun tarjositte minulle sian tässä puuressa. Mutta vaikkei minun kannata elää niin upeasti kuin te, niin aion kumminkin maksaa osani. Siitä ei puhuta, Monsieur, vastasi Mr. Fogg. Totta kai, sillä minä. Ei, Monsieur, sanoi Fogg semmosella äänellä, joka ei vastausta sietänyt. Tämä on luettu yleisiin kustannuksiin. Fix kumarsi. Hän oli harmista halkeamaisillaan ja meni kokkaan eikä puhunut enää sanaakaan sinä päivänä. Matka edistyi nopeasti ja John Bunspyllä oli hyvä toivo. Useampia kertoja hän sanoi Mr. Foggille, että Shanglaihin kyllä tullaan määrättynä aikana. Siihen Fogg vain arveli, että niin hän sen ollakin pitää kaikki laivamiehet olivat erinomaisen uutteria. Palkinto lisäsi noille ripeille pojille ihmeellisesti voimaa. He täyttivät mitä kernaimmin pienimmätkin käskyt. Eikä milloinkaan ole purta huolellisemmin hoidettu Royal Yacht Clubin kilpapurjehduksissa. Illalla oli Luotsi Lokilla mitaten laskenut, että Hongkongista oli jo kuljettu 220 peninkulmaa. Phileas fokkilla oli siis syytä toivoa, ettei hänen ole tarvis Jokohamassa kirjoittaa mitään muistikirjansa tappiopalstaan. Luultavasti siis ensimmäinen suuri vastus, joka oli häntä matkalla kohdannut, loppuu tuottamatta hänelle haittoja. Aamupuolella yötä laski Tankadere hyvällä tuulella Fokienin salmeen, joka on suuren Formosan saaren ja Kiinan manteren välillä, ja jonka poikki käy Kravun kääntöpiiri. Neri aaltoili ankarasti tässä salmessa, joka oli täynnä vastavirtain muodostamia kurimuksia. Kutteri keijuili kovasti. Lyhyet aallot hidastivat sen kulkua. Kovin vaivalloista oli seisoa kannella. Aamun koittaessa koveni tuuli vieläkin. Taivas tiesi myrskyä. Barometrikin ennusti ilmanmuutosta, elohopea oli hyvin rauhatonna kaakkoisesta näkyikin, kuinka aaltojen harjat kasvoivat yhä korkeammiksi ja pitemmiksi. Myrskyä tuo tietää, sanoivat merimiehet. Edellisenä iltana oli aurinko laskenut usvaan valtameren fosforoivissa säkenissä. Kauan aikaa tarkasteli luotsi taivaan uhkaavata ulkonäköä ja jupisi jotakin itseksensä. Viimein hän virkkoi Mister Fokkille hiljaa saatanhan sanoa teille kaikki, armollinen herra. Saatatte, vastasi Phileas Fogg. Ne saamme myrskyn. Pohjoisestako vai etelästä? Etelästä. Tyfonimyrsky on tulossa. Tulkoon vaan tyfonimyrsky etelästä. Se jouduttaa kulkuamme. Vastasi herra Fogg. Vai niin? Sanoi Luotsi jos katsotte asiata siltä kannalta, niin ei minulla ole teille enää mitään sanomista. John Bunsby oli arvannut oikein. Kesemmällä olisi tyfoni, kuuluisen meteorologin sanain mukaan, purkaunut loistavaan sähköliekistöön. Mutta talvisen päivän tasauksen aikana oli syytä peljätä sen ilmauvan ankarana. Ruotsi ryhtyi varovaisuuskeinoihin hän veti purjeet kokoon, otti raakapuut alas ja samoin prammitangot. Hän tukkisi tarkkaan kaikki aukot, jottei vedenpisaraakaan pääsisi kannelta purren sisään. Kolmikolkkainen purje yksin oli mastossa. Niin odotettiin mitä tuleva oli. John Bunsby oli pyytänyt herrasväkeä menemään alas. Mutta ahtaus sekä umpea ilma ja aluksen keikkumiset tekivät alhaalla olon kovin hankalaksi. Mr. Fogg, MRS Auda ja Fix pysyivät sen vuoksi kannella. Kello kahdeksan paikoilla alkoi myrsky rankkasateella ja ankaralla tuulella. Tankadere, päällä ainoastaan pieni purjelappu, kulki kuni höyhen tuulen kiidättämänä. Tuulen voimasta myrskyssä ei voi saada oikein tarkkaa käsitystä. Jos vertaisi sitä nelinkertaiseen täysin höyryin kulkevan höyryveturin nopeuteen, niin ei sekään vielä osoittaisi asian oikeata laitaa. Koko päivän kulki pursi tällä tavoin pohjoista kohti, nousten ja laskeutuen aaltojen mukana, onneksi pysyen samassa nopeudessa kuin nekin. Monta monituista kertaa oli pursi vähällä joutua takaa tulevan vesivuoden alle, mutta luotsi osasi aina taitavilla käännöksillä välttää uhkaavan tuhon. Tuon tuostakin roiskahti matkustajain päälle suolaista, vaahtoavaa vettä, mutta sen he ottivat filosofisesti vastaan. Fix kiroili kaiketi itseksensä. Rohkea auda rouva, ihmetellen pelastajansa kylmäverisyyttä, osoitti olevansa hänen ansiollinen seurakumppaninsa, eikä myöskään pelännyt myrskyä. Mitä taas Mr. Foggiin tulee, niin näytti siltä, kuin hän olisi pitänyt tätä tyfoniakin yhtenä numerona ohjelmassaan. Aina iltaan saakka oli Tankadere kiitänyt pohjoista kohti, mutta nyt kääntyi tuuli, niin kuin oli pelättykin, luoteiseksi. Aavot rupesivat käymään sivulta ja kutteri keikkui hirveästi. Neri pieksi sitä tosiaankin kauhistuttavasti, ties lieneekö se laiva niin luja liitteissään. Yöllä yltyi myrsky entistä hurjemmaksi. Pimeän tultua, jolloin vaaratkin lisääntyivät, John Bunsby kävi rauhattomaksi. Hän rupesi arvelemaan, eikö olisi parasta poiketa johonkin satamaan, ja kysyi neuvoa laivamiehiltänsä. Sen tehtyään hän astui Mr. Foggin luokse. Armollinen herra, sanoi hän, parasta lienee, että koetamme päästä johonkin satamaan rannalle. Sitä minäkin vastasi herra Fogg. Niinkö, mihinkä hän olisi sopivin poiketa? Minä tunnen vain yhden ainoan sataman, vastasi Mr. Fogg tyynesti. Ja se on. Shanghai. Ruotsi oli kotvasen äänetönnä, ikään kuin ei oikein olisi ymmärtänyt vastausta, niin kovin sitkeätä ja itsepäistä. Sitten hän huudahti. No niinpä kyllä, armollinen herra, Shanghai juuri, ihan niin. Tankaderen kurssi pidettiin entisellään pohjoista kohti. Kauheata yötä. Olipa oikea ihme, ettei pursi kaatunut kumoon. Monasti oli aalto vähällä huuhtaista matkustajat kannelta mereen. MRS Auda oli aivan rauennut, mutta valitusta ei häneltä kuulunut. Vähäväliä täytyi Mr. Foggin rientää hänen luokseen, suojelemaan häntä raivoavilta aalloilta. Päivä koitti jälleen. Myrsky kiihtyi hurjimpaan raivoonsa, mutta tuuli kääntyi jälleen kaakkoiseksi. Tämä oli varsin edullista, ja tankadere lensi jälleen huimaa vauhtia tuon tavattomasti pauhaavan meren pinnalla. Uuden tuulen nostamat aalot taistelivat entisten kanssa ankaraa taistelua, ja tässä ristiaalokossa olisi heikommin rakennettu laiva särkynyt pirstaleiksi. Välistä siinsi silmään ranta usvan lävitse, mutta laivaa ei näkynyt ainoatakaan. Tankadere se ypö yksinään kesti meren raivoa. Puolen päivän aikana näkyi muutamia merkkejä, jotka ennustivat myrskyn laantumista, auringon laskiessa merkit kävivät selvemmiksi. Matkustajat ihan uupuneina ja rauenneina saattoivat nyt nauttia vähän ruokaa ja käydä levolle. Yö oli verrattain rauhallisempi. Ruotsi lisäsi purjeita, mutta reivattuina. Purren nopeus oli melkoinen. Seuraavana päivänä, marraskuun 11. aamun koittaessa, näkyi jo ranta. John Bunsby vakuutti, ettei enää ole Shanghaihin kuin sata Satapeninkulmaa sata ja ne oli kuljettava yhdessä päivässä. Tänä iltana piti Mr. Fokkin tulla Shanghaihin, ennättääkseen Jokohaman laivalle. Jos ei myrskyä olisi noussut, olisi hän nyt ollut ainoastaan noin 30 peninkulman päässä satamasta. Tuuli laimeni nähtävästi, mutta onneksi tyyntyi merikin. Pursi nosti kaikki purjeensa ja kohisten vaahto ili suolainen vesi kokoomusassa. Puolen päivän aikana oli Tankadere ainoastaan 45 peninkulman päässä sanhaista. Vielä oli kuusi tuntia aikaa ennen kuin Jokohaman laiva sieltä lähtee. Laivalla ruvettiin pelkäämään. Perille oli ehdottomasti päästävä. Kaikki, paitsi Phileas Foggia, tunsivat sydämensä tykyttävän maltittomuudesta. Purren oli kuljettava keskimäärin yhdeksän peninkulmaa tunnissa, mutta tuuli laimeni laimenemistaan. Se oli pelkkiä epäsäännöllisiä puuskia laitapuolelta. Ne loppuivat ja meri tyyntyi heidän jälkeensä. Mutta soman kutterin korkeat ja hyvin tiiviistä kankaasta tehdyt purjeet kokosivat poveensa kaikki pienimmätkin puuskat ja tuulahdukset, ja niiden sekä meren virran avulla päästiin kello kuusi kymmenen peninkulman päähän Shanghaista. Kello seitsemän oli enää kolme peninkulmaa Shanghaihin. Karkea kirous pääsi Luotsin huulilta. Hän oli menettämäisillään kahden sadan punnan palkinnon. Hän katsahti Mr. Foggiin. Mr. Fogg seisoi tyynenä, rauhallisena, vaikka koko hänen omaisuutensa riippui tästä silmänräpäyksestä. Samassa näkyi musta savupatsas Shanghaista päin. Jokohaman laiva lähtee siis paraillaan Shanghain satamasta. Revetköön raato. Kiljaisi John Bunsby. Signaalilaukaus. Virkkoi Phileas Fogg kuivasti. Kokkapuolella oli vähäinen pronssitykki, sitä käytettiin signaalilaukausten ampumiseen sumussa. Tykki ladattiin täpe täyteen, mutta juuri kun luotsi oli tuonut hehkuvan hiilen ja oli panna sen sankkireijän suulle, huudahti Fileas Foku. Nosta hätälippu! Lippu vedettiin mesaaniin. Toivottavasti höyrylaiva sen huomattuaan vähentää vauhtiansa ja lähenee purtta. Luotsi nosti hiilen jälleen sankkireijälle nyt? Komensi herra Fogg, ja pamaus pienestä tykistä kajahti. Luku 22, Paspartuu huomaa, että toisellakin puolen maailmaa on rahaa tarvis. Höyrylaiva Karnatik lähdettyänsä Hongkongista marraskuun 7 päivä kello puoli seitsemän illalla, kiiti täysin höyryin Japania kohti, mukanaan täysi lasti tavaroita ja matkustajia. Kaksi kajuttaa perällä oli tyhjänä, nimittäin ne, jotka oli tilattu Mr. Foggin lukuun. Seuraavana aamuna saivat matkustajat kokoomusassa ihmeeksensä nähdä erään matkustajan, kalpeana, riutuneena, tulevan kannelle toisen luokan kajuutasta ja hoiperellen menevän istahtamaan pelastusveneen laidalle. Tämä mies oli paspartuu itse omassa persoonassaan. Hänen oli käynyt seuraavalla tavalla. Heti fiksin mentyä polttohuoneesta ulos olivat palvelijat nostaneet hervottoman paspartuun muiden makaavain viereen. Mutta kolmen tunnin kuluttua oli paspartuu, jota unissakin oli vaivannut eräs ajatus, herännyt ja koetti torjua itsestään oopiumin huumaavaa vaikutusta. Ajatus, että hän oli huonosti täyttänyt velvollisuutensa, sai hänet selville. Hän läksi vuoteeltaan hoiperellen ja seinistä pidellen, monasti hän kaatuikin, mutta nousi jaloilleen jälleen, pyrkien vaistoperäisesti ulos. Kadulle päästyään hän kuni aueaissaan huusi, Karnatik. Karnatik. Postilaiva oli valmiina lähtöön. Paspartuulla oli enää muutama askel jäljellä. Hän kulki hoiperrellen pitkin rantalautaa ja kaatui tunnottomana laivan kokkaan, samassa kuin karnatikin köydet päästettiin irti. Muutamat merimiehet, tottuneina tuommoista näkemään, kantoivat mies paran toisen luokan kajuuttaan, jossa paspartuu heräsi vasta seuraavana aamuna, 150 peninkulman päässä Kiinan rannasta. Hän nousi kannelle, jossa raikas aamuima selvitti kokonaan hänen päänsä hän rupesi kokoamaan ajatuksiansa, vaikka se olikin kovin vaikeata. Viimein hän muisti, mitä oli tapahtunut edellisenä iltana, muisti fiksin puheet ja polttohuoneen. Nähtävästikin olin minä täydessä humalassa, puheli hän itsekseen. Mitä hän nyt Mr. Fogg sanoo? Mutta kaikissa tapauksissa en ole päästänyt höyrylaivaa käsistäni, ja sehän on pääasia. Sitten hän ajatteli fiksiä. No niin, siitä peijakkaasta on nyt päästy, luullakseni, ja tuskinpa mies viimeisten puheittensa jälkeen olisi uskaltanut tullakkaan meidän kanssamme samalle laivalle. Poliisimies salapoliisi vainoaa isäntääni, jota syytetään varkaudesta. Kulutuksia. Mr. Fogg on yhtä paljon varas kuin minä murhamies. Mutta puhuisiko hän nyt kaikki isännälleen? Sopiiko hänelle ilmoittaa, mikä mies Fix oikeastaan on? Eikö hän ole paras odottaa, kunnes tullaan Lontooseen, ja sitten kertoa, kuinka poliisimies oli seurannut häntä ympäri maailman, ja naureskella hänen kanssaan koko jutulle? Niin, se se kai parasta on. Kaikissa tapauksissa on asiata tarkoin miettiminen. Ensimmäisenä tehtävänä nyt on tavata Mr. Fogg ja pyytää häneltä anteeksi huonoa käytöstä. Paspartuu laskeutui alas. Meri aaltoili ja laiva heilui pahasti. Kunnon paspartuu ei ollut vielä oikein luja jaloiltansa, mutta pääsi kumminkin miten kuten peräkannelle. Siellä ei näkynyt yhtään ihmistä, joka edes olisi ollut hänen isäntänsä tai MRS-audan näköinenkään. No niin, ajatteli hän, mrs Audan makaa vielä kaiketikin, ja Mr. Fogg on löytänyt vistitovereita ja tapansa mukaan, Paspartuu meni alas salonkiin, mutta mister Foggia ei ollut sielläkään. Paspartuu kysyi silloin perämieheltä, missä herra Foggin kajuutta on. Mutta perämies ei sanonut sen nimistä matkustajaa olevan laivalla lainkaan. — On kyllä, sanoi Paspartuu, kookas mies, harvapuheinen, mukanaan nuori rouva. — Rouvasväkeä ei ole laivalla yhtään sielua, vastasi perämies. Tuos on teille matkustajien luettelo. Katsokaa itse. Paspartuu luki luettelon. Mr. Foggin nimeä siinä ei ollut. Jo musteni hänen silmissänsä. Äkkiä johtui jotakin hänen mieleensä. Kuulkaas, sanoi hän, onko tämän höyrylaivan nimi tosiaankin Karnatik. On niinkin, vastasi perämies. Ja matkalla Jokohamaan. Sinne juuri. Paspartuu oli ensin luullut erehdyksestä joutuneensa toiselle laivalle. Mutta Karnatikilla hän sittenkin oli kuin olikin, ja varmaa oli sekin, ettei hänen isäntänsä ollut laivalla. Paspartuu vaipui tuolille. Äkkiä hänelle selveni kaikki. Hän muisti, että Karnatikin lähtöaika oli siirretty aikaisemmaksi, että hänen olisi pitänyt ilmoittaa se isännälleen, mutta oli jättänyt sen tekemättä. Siis juuri hänen tähtensä Mr. Fogg ja MRS Auda olivat myöhästyneet. Hänen syynsä se oli, mutta vielä enemmän tuon Konnan, joka oli juottanut hänet humalaan, erottaakseen palvelijan hänen isännästään ja saadakseen pidätetyksi tämän Hongkongissa nyt vasta Paspartuu ymmärsi salapoliisin vehkeet. Ja nyt Mr. Fogg perikatonsa partaalla, vetonsa menettänyt, kiinniotettu, kenties vankeudessa. Paspartuu repi tukkaansa tuskissaan. Mutta annas, että Fix vielä kerran joutuu hänen kynsiinsä, niin sitä tilintekoa. Ensimmäisten puuskain mentyä ohitse Paspartuu vähitellen tyyntyi ja alkoi harkita tilaansa. Tämä ei suinkaan ollut kadehdittava. Hän oli nyt matkalla Japaniin. Sinne hän kyllä tulee, mutta mitenkäs sieltä pois pääsee. Rahaa ei penniäkään. Matkalaivalla oli kumminkin jo ennakolta maksettu, samoin ruoka. Vielä oli hänellä viisi tai kuusi päivää aikaa miettiä ja tehdä päätöksensä. Kylläpä söi ja joi poika kelpo lailla. Hän söi isäntänsä puolesta, MRS-audan puolesta, omasta puolestaan. Hän söi ikään kuin olisi Japani-erämaa, jossa ei ole ruokaa rahtuakaan. 13. päivä Karnatik laski aamun nousuveden mukana Jokohaman satamaan. Jokohama on tärkeä pysäyspaikka Tyynen valtameren rannalla, ja sinne poikkeavatkin kaikki posti sekä matkustajalaivat, jotka kulkevat Pohjois-Amerikan, Kiinan, Japanin ja Itä-Intian saarten väliä. Jokohama on Jeddo Lahden rannalla, lähellä samannimistä suunnatonta kaupunkia, joka on Japanin keisarikunnan toinen pääkaupunki, ja jossa aikoinansa asui Taikun maallinen keisari. Sen kilpailijana oli Meako, jossa piti asuntoansa Mikado, suoraan jumalista polveutuva hengellinen hallitsija. Karnatik kävi laiturin viereen lähelle aallonmurtajaa ja pakkahuoneita, keskelle laivoja kaikilta maailman ääriltä. Paspartuu astui ilman sen suurempaa innostusta tähän auringon lasten omituiseen maahan. Hänellä ei ollut muuta neuvoa kuin ottaa sattuma ohjaajaksensa ja umpimähkään mennä katuja myöten astumaan. Hän tuli ensin eurooppalaiseen kaupungin osaan, jossa oli maataloita taloja kuisteineen ja komeine pylvästöineen, ympärillä hän huomasi toreja, laivaveistämöjä ja tavaravarastoja joka haaralla. Siellä, niin kuin Hongkongissa ja Kalkuttassakin, vilisi amerikkalaisia, englantilaisia, kiinalaisia, hollantilaisia, kauppiaita, jotka ostivat ja myivät jos jotakin, ja kaikkien näiden joukossa oli ranskalainen niin outo, kuin olisi hänet äkkiä suinpäin viskattu hottentottien maahan. Paspartuulla oli kumminkin yksi keino päästäksensä pulasta, nimittäin kääntyä Ranskan ja Englannin konsulivirastoihin Jokohamassa, mutta hän ei tahtonut mennä kertoilemaan kohtaloaan, joka oli niin likeisesti liitetty hänen isäntänsä kohtaloon, ja päätti ensin koettaa kaikkia muita keinoja. Kuljettuaan eurooppalaisen kaupungin osan läpi, jossa sattuma ei ensinkään näkynyt hänestä huolivan, tuli hän japanilaiseen kaupungin osaan. Hän oli lujasti päättänyt astua eteenpäin vaikka hamaan Jeddoon asti. Maanasukasten asuma osa kaupunkia on nimeltä Benten ja Benteniksi sanotaan myös erästä meren jumalatarta, jota palvellaan läheisillä saarilla. Täällä Bentenissä oli ihmeellisen kauniita petäjä ja siitohtorikujia. Hyvin kummallisesti rakennettuja portaaleja, siltoja bambuputkistojen ja korkeiden kasvien keskellä, temppeleitä satavuotisten siitohtoripuiden siimeksessä, budhan pappeja ja konfutsen uskolaisia, outoja katuja ja laumoittain punaposkisia lapsia, joita olisi luullut vastikään irtileikatuiksi japanilaisista seinäverhoista ja jotka leikittelivät lyhytjalkaisten pikkukoirein ja hännättömään keltaisten kisain kanssa kadut olivat kirjavinaan ihmisistä, joita tuli ja meni. Siellä kulki pappeja juhlakulussa, rämisytellen yksitoikkoisia rumpujansa, jakuniineja, tulli tahi poliisimiehiä, kiilotetut suippohatut päässä ja kaksi miekkaa vyöllä, sotamiehiä siniviiruisissa pumpulipuvuissa ja suusta varattavat pyssyt olalla, Mikadon henkivartioita avaroissa silkkinutuissa, harniskoissa ja hameissa, muuta sotaväkeä ihan toisenlaisissa puvuissa. Sillä Japanissa pidetään sotilasammattia yhtä suuressa kunniassa kuin sitä Kiinassa halveksitaan. Sitä paitsi kulki siellä almun Anoja, toivioretkeläisiä pitkissä mekoissa, siviilimiehiä, Tukka sileä ja musta kuin ebenpuu, vartalo pitkä, jalat heikot, ihonväri vivahteleva vaskesta hinneään valkoiseen, mutta ei milloinkaan keltainen niin kuin kiinalaisilla, joista japanilaiset muutenkin suuresti eroavat. Lisäksi hän vielä näki ajokalujen, palankiinien, hevosien, kantomiesten, purjevaatteella katettujen kantotuolien, bambuputkesta tehtyjen kantovuoteiden välissä naisia, jotka käydä sipsuttelivat vaatettohvelit, olkisandaalit tai puukingat pienissä jaloissa, naisia, rumanpuoleisia, rinta likistetty, hampaat mustattuina, oikein muodin mukaan ja puettuina kansalliseen kirimon nimiseen pukuun, joka on. Jonkinlainen yönuttu köytetty silkkivyöllä, sen päät solmittu selän taakse hassumaiseksi rusetiksi. Tämän muodin näkyvät parisittaret ottaneen Japanin tyttäriltä. Paspartuu kulki muutamia hetkiä tässä kirjavassa joukossa katsellen kummallisia, runsaasti tavaroilla täytettyjä puoteja, basaareja, joiden akkunoihin oli pantu esille japanilaisten kultaseppäin teoksia, liehuvilla lipuilla koristettuja ravintoloita, joihin häneltä oli pääsy kielletty, teenjuontipaikkoja, joissa juodaan kupillinen lämmintä hyvänhajuista vettä sekä riisiryynistä keitettyä saki-nimistä juomaa, polttohuoneita, joissa poltetaan erittäin hienoa tupakkaa, mutta ei oppiumia, sillä tätä. Japanissa tuskin ensinkään tunnetaan. Kunnan paspartuu oli kulussansa pian joutunut ulos kaupungista. Hän näki edessään suunnattomia riisivainioita, joissa juuri vuoden viimeiset kukat levittivät lemuansa, upeita kameliakukkia, ei enää vesoissa, vaan puissa, aituuksien sisällä bambu, kirsikka, luumu ja omenapuita, joita Japanissa viljellään enemmin kukkain kuin hedelmäin tähden, ja joita liehuvat linnunpelätit suojelivat varpusilta, kyhkysiltä, variksilta ja muilta ahnailta linnuilta. Ei sitä majesteetillistä siitohtoripuuta, jossa ei isolla kotkalla olisi ollut pesää, ei sitä surupajua, jonka siimeksessä ei olisi ollut surumielistä haikaraa seisomassa toisella jalallansa. Vihdoin ympärillä variksia, sorsia, kalasääskiä, metsähanhia ja tavattoman paljon kurkia, joita japanilaiset palvelevat Jumalaolentoina ja jotka heidän mielestään ovat onnen vertauskuvia. Valtaessaan huomasi hän maassa viikunan tapaisia esineitä. Hyvä juttu, arveli hän, nyt sopii syödä illallista. Varmuuden vuoksi haistoi hän ensin noita viikunan tapaisia, mutta niiden lemun laita oli niin ja näin ei ole onnea, ei merkkiäkään. Sanoi hän. Mies parka oli kyllä ennakolta arvaten asian mutkat syönyt niin lujan murkinan karnatikilla kuin suinkin oli jaksanut, mutta vaillettuansa koko päivän tunsi hän vatsansa kurnailevan. Hän oli huomannut, ettei lampaan ja sianihaa ollut lainkaan lihapuodeissa, ja kun hän sen lisäksi tiesi, ettei Japanissa härkiä koskaan tapeta niitä, kun käytetään vain maanviljelystöissä, niin hän päätti, että liha oli hyvin harvinaista Japanissa. Hän olikin oikeassa, mutta raavaan lihan sijasta olisi hänen vatsansa kyllä tyytynyt metsäsian ja vuorikauriin, peltokanan ja peltopyyn, kalan ja kananpaistiin, joita japanilaiset melkein yksinomaisesti käyttävät ruokanansa, paitsi riisiä monessa eri muodossa mutta Paspartuun täytyi tyytyä tilansa, ja hän heittikin huomiseksi kaikki huolet ja hommat. Yön tullessa Paspartuu palasi takaisin japanilaiseen kaupungin osaan. Hän astui katuja pitkin monenväristen lyhtyjen valossa, katsellen, kuinka silmänkääntäjät tekivät erinomaisia temppujansa, ja kuinka astrologit täydessä touhussa ennustelivat kiikarin ympärille kerääntyneelle väkijoukolle taivaan tähtien mukaan. Sitten hän tuli rantaan, jossa näki kalastajia tuulastamassa. Kaduilta väheni vähenemistään väki. Patrulleja kulki tuon tuostakin. Nähdessään noita poliisimiehiä komeissa univormuissa, seurue perässä, sanoi Paspartuu naurahtain. — Kas niin. Tuossa taas japanilainen lähetyskunta matkalla Eurooppaan. Ruku 23. Paspartuu saa suunnattoman pitkän nenän. Seuraavana aamuna ei Paspartu enää ollutkaan niin ripeä, hän oli nälissänsä ja päätti hankkia rahaa tavalla tai toisella, mitä pikemmin sitä parempi. Hän olisi voinut myydä kellonsa, mutta ennen hän olisi kuollut nälkään. Nyt jos koskaan tuli hänen koettaa saada hyötyä kovasta, vaikkei soinnukkaasta äänestänsä. Hän muisti muutamia englantilaisia ja ranskalaisia lauluja ja päätti koettaa onneansa. Japanilaiset niin arvelipaspartuu ovat kaiketi suuria musiikin suosioita, sillä kaikki siellä suoritetaan symbaalien, tamtamien ja rumpujen soidessa, kyllä kai he sitten osaavat oikean arvon antaa eurooppalaiselle lauluniekalle. Mutta kenties oli vielä liian aikaista alkaa laulajaisia, ja kenties musiikin suosijat, odottamattoman aikaisin herätettyinä, eivät hoksaisikaan maksaa sellaisessa rahassa, missä on oikein Mikadon kuva päällä. Paspartuu päätti odottaa muutamia hetkiä. Kävellessään tuossa rupesi hän kumminkin arvelemaan olevansa liian hyvissä vaatteissa ollakseen kulkeva laulaja. Hän päätti vaihtaa vaatteensa toisiksi, jotka olisivat paremmassa sopusoinnussa hänen asemansa kanssa. Täten saa hän jotakin väliä ja sitten hän sopii täyttää ensin vatsan vaatimukset. Sanasta työhön. Kauan aikaa haiskeltuansa löysi hän viimein vanhain vaatteiden kaupustelijan, joka kohta mielistyi eurooppalaiseen pukuun. Pian oli Paspartuu saanut ylleen vanhan japanilaisen hameen ja päähänsä jonkinlaisen turbaanin, pahanpäiväiseksi vaalenneen auringon paisteesta ja sateesta. Mutta sen sijaan kilisi nyt koko joukko pieniä hopearahoja hänen taskussaan. Sopiihan minun ajatella olevani naamiaisissa, lohdutteli paspartuu itseään. Tällä lailla japanilaistunut paspartuu meni heti ensi työkseen pienenläntään ravintolaan ja söi siellä hyvän kananpaistin ja muutaman kahmalollisen riisiä sanalla sanoen hän söi kuin ainakin mies, jonka päivällinen vielä on tietämättömissä. Syötyään tarpeeksensa hän arveli. Nyt on paras pitää kurssit kohdallaan. Tuskin näitä vaateriepuja vaihtamalla tämän japanilaisemmiksi enää saa. Pitää keksiä keino, millä pian miten pääsisin tipotieheni tästä auringon maasta, josta mulla on pelkkiä ikäviä muistoja. Paspartuu arveli ensin mennä hakemaan Amerikkaan lähteviä höyrylaivoja. Hän aikoi tarjoutua kokiksi tai passariksi, vaatien palkakseen maksuttoman matkan ja ruuan. San Franciscoon päästyänsä hän kyllä tulee toimeen. Tärkeintä oli päästä vain Tyynen valtameren poikki, ja tätä matkaa oli 4600 peninkulmaa. Paspartuulla ei ollut tapana liian kauan kuhnailla, hän ohjasi sen vuoksi askeleensa Jokohaman satamaa kohti. Mutta mitä lähemmäksi sitä hän tuli, sitä enemmän näytti hänestä mahdottomalta panna aikomuksensa toimeen. Kuinka saattaisi amerikkalaisella höyrylaivalla olla puutetta kokista tai palvelijasta? Keliäpä voisi olla luottamusta tällaiseen linnunpelättiin. Eihän hänellä ole yhtään todistusta, yhtään puolustuskirjaa. Tuossapa hän äkkiä huomasi suunnattoman suuren ilmoituksen, jota eräs mies kuljetteli katuja pitkin. Ilmoitus oli kirjoitettu myöskin englannin kielellä ja kuului näin. De Honourable William Batulkarin joukko japanilaisia akrobaatteja. Viimeinen näytäntö, jossa ennen lähtöänsä Amerikan Yhdysvaltoihin esiintyvät pitkät nenät pitkät nenät tingu Jumalan välittömän suojeluksen alla. Erittäin viehättävä. Amerikan Yhdysvaltoihin. Huudahti paspartuu. Sinnehän tästä minäkin meinaan lähteä. Hän seurasi ilmoituksen kantajaa ja tuli pian japanilaiseen kaupungin osaan. Neljännestunnin kuluttua saapui hän ison puurakennuksen edustalle, jonka harjalla liehui lippuja ja jonka ulkoseinille oli maalattu ilman perspektiiviä, mutta kirjavissa väreissä koko japanilainen silmänkääntäjään joukko. Tämä oli de Honourable Batulkarin, jonkinlaisen amerikkalaisen Barnumin, laitos. Hänen johdettavan oli joukko nuoralla tanssijoita, silmenkääntäjiä, klovneja, akrobaatteja, ratsastajia, voimistelijoita, ja nyt, ilmoituksen mukaan, oli hän antava viimeisen näytännön ennen lähtöänsä auringon valtakunnasta Amerikan Yhdysvaltoihin. Paspartuu astui pylväskäytävään ja pyysi saada puhutella Mr. Batulkaria. Mr. Batulkar tuli omassa persoonassaan. Mitäs teillä on tarvis, Kysäisi tämä Paspartuulta, luulen häntä ensin japanilaiseksi. Ettekö ole palvelijan puutteessa? Kysyi Paspartuu. Palvelijanko? Sanoi Batulkar silitellen harmaata leukapartaansa, minulla on heitä kaksi, nöyrää ja uskollista, jotka eivät ole minusta milloinkaan luopuneet ja joille minun ei tarvitse maksaa mitään palkkaa. Ja ne ovat tässä näin. Niin sanottuaan hän osoitti käsivarsiansa, joissa paisuili suonia, paksuja kuin kontrabasson kielet. — Eikö minusta siis voi olla yhtään hyötyä teille? — Ei vähäkään. — Hiis! Olisipa ollut hyvä, jos olisin päässyt matkustamaan teidän kanssamme. — Vai niin! — Sanoi de Honourable Batulkar. — Te olette japanilainen yhtä paljon kuin minä olen apina. Miksi ikä siis olette laittautuneet tuon näköiseksi? Puku kukkaroa myöten. Se on totta se. Oletteko ranskalainen? Olen kyllä Pariisista. Sitten tietysti osaatte irvistellä. Teijakas. Vastasi Paspartuu hieman suuttuen kuultuaan, että hänen kansallisuutensa oli antanut aihetta Mokomaan kysymykseen kyllä me ranskalaiset osaamme irvistellä, vaikkemme niin hyvin kuin amerikkalaiset. Totta sekin on. No niin, ellen saata ottaa teitä palvelijakseni, niin saatanhan ottaa teidät klovniksi eli hulluttelijaksi. Tiedättehän, että Ranskassa on ulkomaisia klovneja ja ulkomailla ranskalaisia. Kyllä. Oletteko väkevä? Varsinkin pöydästä noustuani. Osaatteko laulaa? Osaan vastasi paspartuu, joka ennen oli laulanut joissa kuissa katukonserteissa. Mutta osaatteko laulaa pää alaspäin, hyrrä täydessä vauhdissa vasemmalla jalalla ja miekka tasapainossa oikealla? Kyllä semmoistakin vastasi paspartuu muistaen nuoruutensa aikuisia taidetemppuja. Sepä se on pääasia, sanoi Hono Urable Batulkar. Paspartuu sai klovnin paikan hänen tuli tehdä yhtä ja toista tuossa kuuluisassa japanilaisessa joukkueessa. Toimi ei ollut ihan mielenperäistä, mutta kahdeksan päivän kuluttuahan hän pääsee lähtemään San Franciscoon. Näytelmä, josta The Honourable Batulkar niin komeasti oli ilmoitellut, oli alkava kello kolme, ja pian jo soittaa rämisteli japanilainen soittokunta rakennuksen ulkopuolella. Selvää on, ettei Paspartuu ennättänyt harjoitella mitään roolia, mutta hänen täytyi tukevain hartiainsa väellä olla osallisena eräässä ihmispyramidi nimisessä tempussa, jonka oli näyttävä pitkät nenät pitkät nenät. Tämä erittäin viehättävä oli oleva näytännön viimeinen osa. Kello ei vielä ollut lyönyt kolmea, kun jo kaikki sijat olivat ihmisiä täynnä. Eurooppalaisia ja maanasukkaita, kiinalaisia ja japanilaisia, miehiä, vaimoja ja lapsia oli rientänyt sinne penkeille ja looseihin. Musikantit olivat tulleet sisälle, orkesteri oli täydellinen, ja nyt alkoivat kongit, tamtamit, kalistimet, huilut, tamburiinit ja isot rummut pitää hirveätä melua. Näytäntö alkoi. Täytyy tunnustaa, että japanilaiset ovat maailman etevimpiä temppujen tekijöitä. Yksi esimerkiksi viuhtoi viuhkallansa pieniä paperilappuja, jotka lentelivät kuin perhoset. Toinen puhalteli piipustansa hyvänhajuisia savuja, laitellen nopeasti ilmaan sinerviä sanoja, joista muodostui mielistelylause yleisölle. Kolmas näytti taitoansa palavilla kynttilöillä, heitellen niitä ilmaan ja ottaen jälleen kiinni sekä sammutellen niitä, aina sen mukaan kuin ne tulivat hänen suunsa kohdalle ja taaskin sytytellen niitä hetkeksikään keskeytymättä. Neljäs näytti ihmeellisiä temppuja hyrillä, hyrrät kulkivat täydessä vauhdissa milloin piipun vartta myöten, milloin miekan kärjellä, milloin rautalankoja myöten, milloin hiuksia myöten, joita oli vedetty yli koko näytäntölavan, hyrrät pyörivät kristallimaljan laidalla, nousivat ylös pambukeppiä myöten, hyppien ja pyörähdellen jos jonnekin päin, yhä vain pysyen liikkeessä ja synnyttäen siten kummallisia, erilaatuisia säveliä. Silmänkääntäjät viskelivät niitä ylös ilmaan ja ottivat niitä jälleen kiinni, ja yhä ne vain pyörivät, he pistivät niitä taskuihinsa, ja yhä vieläkin ne pyörivät niin taskuissa kuin jälleen ulos otettuinakin, kunnes vihdoin remahtivat rikki, heitellen ympärilleen säkeniä ja savua. Tarpeetonta on kuvailla kaikkia akrobaattien ja voimistelijain ihmeellisiä temppuja. Tikapuitten ja salkojen ja pallojen ja tynnyrien heitteleminen tapahtui sanomattoman tarkasti. Päätemppu oli vielä jäljellä. Pian esiintyivät nimittäin pitkät nenät, joiden vertaisia tempuntekijöitä ei ollut Eurooppa vielä nähnytkään. Nämä pitkät nenät ovat erityinen joukko Tingu Jumalan välittömän suojeluksen alla. He olivat puettuina kuin keskiajan sankarit, selässä oli kaksi loistavaa siipeä. Etevintä heissä kumminkin oli heidän pitkät nenänsä ja näiden käyttäminen. Nämä nenät olivat bambuputkesta tehtyjä, viisi, kuusi, jopa kymmenenkin jalkaa pitkiä, toiset suoria, toiset vääriä, muutamat sileitä, muutamat muhkuraisia. Ne oli lujasti kiinnitetty kasvoihin, ja niillä nyt merkillisiä temppuja tehtiin. Parikymmentä tällaista nenäsankaria kävi lattialle selälleen, nenät ylöspäin, muut nenälliset nousivat sitten näiden päälle ja hyppivät kuin hurjat alimmaisten nenänkärjillä, heitellen kuperkeikkoja ja tehden oikein kummallisia vehkeitä. Erittäin merkillinen oli tänään oleva ihmispyramidi, jossa noin 50 nenäniekkaa oli kuvaava Jukkernautin vaunuja. Perustuksena, jolla pyramidi oli rakennettava, olivat nuo nenät. Eräs konstiniekka, jonka oli määrä olla pyramidin pohjalla, oli äkkiä lähtenyt tiehensä, ja Paspartuu oli käsketty toimittamaan hänen virkaansa. Paspartu parka oli tietysti nolona, kun sai ylleen keskiaikaisen puvun, kirjavat siivet selkäänsä ja kasvoihinsa kuutta jalkaa pitkän nenän. Mutta tämä nenähän oli hänen leipälähteensä ja pian hän taas rauhoittui. Hän astui näyttämölle ja kävi muutamain muiden kanssa maahan, jukkernautin vaunujen pohjaksi, nenä ylöspäin. Toiset asettuivat näille nenille, kolmannet taas niiden nenille, ja niin kasvoi vähitellen pyramidi, jonka huippu nousi aivan katon rajalle. Rajut kättentaputukset kajahtivat yltyen yhä kovemmiksi, musiikki pauhasi kuin hirveä ukkonen, mutta äkkiä alkoi pyramidi huojua, tasapaino särkyi, yksi pohjalla olevista nenistä antoi perään, ja koko pyramidi hajota romahti maahan. Paspartuu oli ollut tähän syypää. Hän ei kestänyt asemillaan, vaan lensi katsojain luo, käyttämättä kumminkaan siipiänsä, hyppäsi laipion yli, lankesi erään katsojan eteen ja huudahti. Isäntä! Isäntä! Tekö täällä? Minä? No siinä tapauksessa suoraa päätä laivalle, poikani! Mr. Fogg MRS Auda, joka myös oli mukana, ja paspartuu läksivät ulos mutta siellä oli de honourable batulkar, joka vihan vimmassa vaati korvausta pyramidin hajoamisesta. Phileas Fogg hillitsi hänen vihansa viskaamalla hänelle kourallisen seteleitä. Kello puoli seitsemän astuivat tuttavamme laivalle, joka kohta oli lähtevä. Paspartuulla oli yhä selässään siivet ja kasvoissa kuuden jalan pituinen nenä, jota hän ei vielä ollut ennättänyt ottaa pois. Luku 24, matka Tyynen valtameren poikki. Helppo on ymmärtää, mitä oli tapahtunut Shanghain tultua näkyviin. Tankaderen hätämerkki oli huomattu Jokohaman laivalla. Kapteeni nähtyään samalla hätälipun oli laskenut kutteria kohti. Heti sen jälkeen oli Phileas Fogg maksanut Tankaderen laivurille sovitun palkan, ja niin oli John Bunsby pistänyt taskuunsa 550 puntaa. Herra Fogg, Auda Rouva ja Fix olivat sitten nousseet höyrylaivaan, joka jatkoi matkaansa Jokohamaan. Tultuaan marraskuun 14. päivä aamulla määrättynä aikana Jokohamaan oli Mr. Fogg heti mennyt Karnatikille ja saanut siellä kuulla MRS Audan isoksi iloksi, kenties omaksi ilokseen myöskin, vaikkei hän sitä osoittanut, että Paspartu tosiaankin oli edellisenä päivänä tullut Jokohamaan. Phileas Fogg, jonka oli illalla lähdettävä matkalle San Franciscoon, oli paikalla mennyt haiskelemaan palvelijaansa. Mutta turhaan hän kävi sekä Englannin että Ranskan konsulivirastoissa. Käveltyään itsensä viimein uuvuksiin Jokohamaa ristiin rastiin paspartuuta etsiessään ei hän enää osannut paljon toivoakaan löytävänsä häntä, mutta silloin sattuma tahi kenties jonkinlainen aavistus saattoi hänet patulkarin teatteriin. Hän ei olisi suinkaan voinut tuntea palvelijaansa tuossa kummallisessa puvussa, mutta Paspartuu sen sijaan tunsi isäntänsä aivan hyvin, ja hänet huomattuaan hän ei malttanut olla liikahtamatta. Sen tähden katosi tasapaino, pyramidi hajosi, ja mitä sitten tapahtui, se jo tiedetään. Paspartu sai nyt MRS Audalta kuulla, kuinka he olivat tulleet Hongkongista Jokohamaan ja kuinka heillä oli ollut seurassa eräs herra Fix. Kuultuaan fiksin nimen ei paspartuu ollut tietääksensäkään. Hän ei katsonut vieläkään sopivaksi kertoa isännälleen kohtauksestansa poliisimiehen kanssa. Paspartuu pyysi vain anteeksi sitä, että oli vahingossa pyörtynyt opiumista eräässä polttohuoneessa. Mr. Fogg kuunteli tätä kertomusta sanaakaan sanomatta, sitten hän antoi palvelijallensa rahaa sopivampain vaatteiden hankkimiseksi. Tunnin kuluttua tulikin ranskalainen takaisin, ja silloin oli nenä jo poissa, ja siivet samoin, eikä enää mikään muistuttanut Tingu Jumalan kumartajasta. Postilaiva, joka kulki Jokohamasta San Franciscoon, oli Pacific Miles Company yhtiön oma ja nimeltään General Grant. Tämä oli iso pyörälaiva, 2500 tonnin vetoinen, kauniisti rakennettu ja pikakulkuinen. General Grantilla oli kolme mastoa, joiden purjeet hyvällä tuulella suuresti edistivät höyryn työtä. Suunnaton viputanko nousi ja laski kannen yläpuolella, toisessa päässään sylinterin mäntä, toisessa tanko, joka siirsi suoraviivaisen liikkeen pyöriväksi ja liittyi välittömästi rattaiden akseliin. Kulkien 12 peninkulmaa tunnissa viipyi se ainoastaan 21 päivää Japanin ja Amerikan välillä. Phileas Fokilla oli siis syytä toivoa ennättävänsä joulukuun toinen päivä San Franciscoon 11. New Yorkiin ja 20. Lontooseen, joten hän pääsisi perille muutamia tunteja ennen määrättyä aikaa. Laivassa oli paljon matkustajia, englantilaisia, useita amerikkalaisia niin myös koko siirtokunta Amerikkaan lähteviä kiinalaisia ja joukko upseereja indialaisesta armeijasta, jotka käyttivät loma-aikaa maan ympäri kulkemiseen. Merellä ei tapahtunut mitään erinomaista. Isojen rattaittensa ja mahtavain purjeittensa kannattamana keikkui laiva sangen vähän. Tyyni valtameri kantaa kunnialla nimeänsä. Mr. Fogg oli yhtä tyyni ja yhtä harvapuheinen kuin ennenkin. Nuori rouva tunsi entistä enemmän kiintymystä häneen, ja tämä kiintymys oli jotakin muuta kuin pelkän kiitollisuuden vaikuttamaa. Tuo äänetön ja pohjaltaan ylevämielainen olento herätti hänessä hänen tietämättänsäkin tunteita, joista toisella ei kumminkaan näkynyt olevan vihiä vähäkään. MRS Auda harrasti muuten lämpimällä innolla herra Foggin matkan tarkoitusta. Kaikki pienimmätkin esteet herättivät hänessä rauhattomuutta. Usein hän puheli Paspartuun kanssa, joka kyllä rivien välitse osasi lukea, mitä hänen sydämessään liikkui. Ja ranskalainen puolestaan ei lakanut kiittelemästä isäntänsä hyviä avuja, vilpittömyyttä, auliutta, arvokkaisuutta, ja sitten hän lohdutti NRS Audaa matkan päättymisestä. Hän sanoi, että vaikein osa tehtävätä on jo selän takana kun kerran oli päästy kummallisista Kiinan ja Japanin maista, että nyt tullaan sivistyneihin maihin, ja että matkat rautateitse San Franciscosta New Yorkiin ja laivalla New Yorkista Lontooseen ovat viimeiset vaihteet tässä matkassa maailman ympäri. Yhdeksän päivää Jokohamasta lähdön jälkeen oli Phileas Fogg tehnyt ummelleen puolet matkaa maapallon ympäri. General Grant kulki nimittäin marraskuun 23. päivä 180. puolipäiväpiirin yli, jonka vastapuolella siis on Lontoo. 80. päivästä oli Mr. Fogg tosin käyttänyt 52, joten jäljellä oli vain 28 päivää mutta huomattava on, että herra Fogg ollessaan puolipäiväpiirittäin lukien vasta puolimatkassa oikeastaan jo oli kulkenut kaksi kolmannesta matkastansa. Muistettakoon nuo mutkat Lontoosta Adeniin, Adenista Bombeihin, Kalkuttasta Singapuriin, Singapurista Jokohamaan. Jos hän poikkeamatta olisi kulkenut että leveyspiiriä myöten, jolla Lontoo on, ei olisi matka ollut kuin noin 12 000 peninkulmaa, mutta kun kulkuyhdistykset eivät ole järjestetyt aina leveyspiirin mukaan, täytyi Phileas Foggin matkustaa enemmän kuin 26 000 peninkulmaa. Ja näistä oli hän marraskuun 23. päivä jo kulkenut lähes 17 500. Mutta nyt oli matka esteetön, eikä fikskään ollut enää hämmennystä tekemässä. Marraskuun 23. tuotti Paspartuulle erityisen ilon. Lukija muistanee, että tuo itsepäinen oli tahtonut pidättää kellonsa Lontoon horisontin mukaan ja luuli, että kaikki muut kellot maailmassa kävivät väärin. Eikö sitten ollut hänellä syytä iloita, kun hän nyt marraskuun 23. päivä huomasi kellonsa pitävän yhtä laivan kronometrin kanssa? Hän oli riemuissansa, sehän on arvattava hän olisi kernaasti tahtonut tietää, mitä hän muka fiksillä nyt olisi ollut sanomista. Semmoinen pahus, sanoi hän itsekseen, lateli mulle jos jotakin sekasotkua puolipäiväpiireistä, auringoista ja kuista. Tosiaankin, jos mokoma mies saisi tehdä mielensä mukaan, niin kylläpä ajanluvun laita maailmassa olisi niin ja näin. Olenpa varma, että aurinko viimeinkin päättää nousta ja laskea minun kelloni mukaan. Paspartuu ei tiennyt sitä, että jos hänen kellossansa olisi ollut merkittyinä kaikki vuorokauden 24 tuntia, kuten italialaisissa kelloissa, niin ei hänellä olisi ollut vähäkään riemastumisen syytä, sillä kun laivan kellot osoittivat kello yhdeksän aamupäivällä, olisi hänen kellonsa näyttänyt kello yhdeksän illalla, se on kello 21 jälkeen. Sillä juuri niin iso on erotus ajassa Lontoon ja 180. puolipäiväpiirin välillä mutta vaikkapa Fix olisi pystynytkin selittämään tätä pelkästään fyysillistä seikkaa, ei Paspartuu ainakaan olisi pystynyt sitä käsittämään, ei ainakaan uskomaan. Ja sitä paitsi, jos salapoliisi olisi tullut tässä tuokiossa hänen näkyviinsä, niin olisi paspartuu epäilemättä ryhtynyt keskusteluihin hänen kanssaan aivan toisenlaisista asioista ja ihan toisella tavalla. Mutta missä oli nyt Fix? hän oli kuin olikin General Grantilla. hamaan tultua oli Fix suoraa päätä mennyt Englannin konsulin luo. Siellä hän viimeinkin oli saanut tuon vangitsemiskäskyn, joka oli kulkenut hänen perässänsä bombeista saakka, ollen nyt jo 40 päivää vanha. Vangitsemiskäsky oli lähetetty hänen nimellensä Hongkongista juuri höyrylaivalla Karnatik, jossa hänen oli luutu olevan. Harmitti häntä kovastikin nyt, vannitsemiskäskystä ei täällä enää ole mitään hyötyä, sillä herra Fogg oli jo lähtenyt pois Englannin alueilta. Nyt ei häntä saa kiinni muuten kuin luovutuskirjalla. Olkoon menneeksi. Arveli Fix päästettyään ensimmäiset vihansa puuskat valloilleen. Vannitsemiskäsky ei kelpaa täällä, kelpaahan se ainakin Englannissa. Tuokonna näkyy aikovan palata isänmaahansa, luulen pettäneensä poliisin. Äläs huoli. Minä seuraan häntä aina sinne saakka. Mitä rahoihin tulee, niin suokoon taivas, että niitä edes vähänkin olisi jäljellä. Mutta matkakulunkeihin, palkintoihin, takaukseen, sakkoihin, norsun ostoon ja jos jonkinlaisiin menoihin on hän jo kuluttanut kuudetta tuhatta puntaa. No niin, onhan pankilla rahoja. Fix astui General Grantiin. Hän oli siellä Mr. Foggin ja MRS Audan tullessa laivalle. Isoksi ihmeeksensä hän tunsi paspartuunkin hänen kummallisessa, japanilaisessa puvussaan. Fix lymysi heti kajuttaansa välttääkseen tukalata selitystä, joka jälleen olisi pilannut koko asian. Väkeä, kun oli laivalla paljon, toivoi Fix saattavansa olla salassa vihaiselta ystävältään, mutta äkkiäpä hän eräänä päivänä sattui ihan paspartuun eteen. Paspartu karkasi heti hänen kurkkuunsa sanaakaan sanomatta ja suureksi huviksi muutamille amerikkalaisille, jotka paikalla löivät vetoa, kumpiko voittaa. Salapoliisi rukka sai kestää siinä tuiman tuiverruksen, joka selvästi osoitti, ettei englantilainen boksaus maksa mitään ranskalaisen rinnalla. Löylytettyään ystävänsä tunsi paspartuu helpotusta sydämessään. Fix nousi varsin viheliäisessä tilassa ja katsahtain vastustajaansa sanoi. Joko päättyi nyt? Päättyi täksi kertaa. Minulla on jotakin sanomista teille. Joko maanantai? Asia koskee teidän isäntäänne. Salapoliisin kylmäverisyys oudostutti paspartuuta. He menivät kokkaan ja istahtivat sinne. Olen nyt saanut saunan, sanoi Fix. Hyvä. Semmoista odotinkin. Mutta kuulkaas nyt. Aina tähän hetkeen saakka olen ollut Mr. Foggin vihamies, nyt olen hänen puolellansa. Vai niin, joko viimeinkin? Huudahti Paspartuu. Joko viimeinkin myönnätte hänen olevan rehellisen miehen? En vastasi fiksi tyynesti, minun mielestäni hän aina vaan on konna, no mutta antakaa jo helkkarissa minun puhua suuni puhtaaksi. Niin kauan kuin herra Fogg oli Englannin alueella, vaati etuni minua pidättämään häntä, kunnes olisin saanut vangitsemiskäskyn. Minä tein kaikki voitavani. Minä yllytin hänen kimppuunsa Bombein papit, minä juovutin teidät Hongkongissa, minä erotin teidät isännästänne, minä laitoin niin, että hän myöhästyi Haman laivalta. Paspartuu kuunteli nyrkit sojossa. Nyt näkyy Mr. Fogg palajavan Englantiin, jatkoi Fix. Tehköön niin, minä seuraan häntä. Mutta sen sijaan, että tähän saakka olen koettanut laittaa esteitä hänen tiellensä, olen tästä puolin yhtä innokkaasti koettava poistaa niitä. Toimeni on siis muuttunut, niin kuin huomaatte, sillä etuni vaatii nyt sitä. Sanon vielä vain, että teillä ja minulla on samat edut valvottavina, sillä vasta englannissa saatte tietää, oletteko pahantekijän vai rehellisenkö miehen palveluksessa. Paspartuu oli tarkkaan kuunnellut Fixin puhetta ja oli vakuutettu siitä, ettei Fix vilpistellyt. Olemme siis ystäviä. Kysyi Fix. Ystäviä emme ole, vastasi Paspartuu, mutta liittolaisia olemme, olemme niinkin. Mutta muistakaa se, jos huomaan teissä kavaltamisen yritystäkään, niin minä väännän teiltä niskat nurin. Päätetty mikä päätetty, vastasi poliisimies tyynesti. 11. päivän kuluttua joulukuun kolmas päivä laski General Grant San Franciscon satamaan. Mr. Fogg ei ollut voittanut eikä kadottanut yhtäkään päivää. Luku 25. Pikainen silmäys San Franciscoon. Kokous siellä. Kello seitsemän aamulla astuivat Phileas Fogg, MRS Auda ja paspartuu Amerikan mantereelle, jos siksi sopii nimittää maalenousulauttaa, johon he laivasta laskeutuivat. Nämä lautat nousten ja laskeutuen nousu ja pakoveden mukaan helpottavat suuresti laivain lastaamista ja purkamista. Siellä oli ankkurissa kaikinkokoisia klippereitä, amerikkalaisia nopeakulkuisia purjaluksia, höyrylaivoja kaikista maista ja noita monikerroksisia höyryaluksia, jotka kulkevat Sakramento-virtaa ja sen lisäjokia myöten. Sinne asetetaan varastoon kaikki kauppatavarat, joita tuodaan tai viedään Meksikon, Perun, Siilen, Brasilian, Euroopan, Aasian ja Tyynen valtameren saarten väliä. Paspartuu iloissansa siitä, että oli päässyt Amerikkaan, katsoi sopivaksi laskeutua lautalle taiteellisella hyppäyksellä, sitä kauniinta tyyliä. Mutta kun lautan hirret sattuivat sillä kohden olemaan mädänneitä, niin hän oli vähällä mennä lautan läpi veteen. Ranskalainen norostui koko lailla tästä tempusta ja parkaisi niin pahasti, että suunnaton parvi pelikaaneja ja muita vesilintuja, näiden uivien laitureiden tavallisia asukkaita, pyrähti lentoon. Maihin päästyä tiedusteli Mr. Fogg kohta, milloin juna lähtee New Yorkiin. Sen oli määrä lähteä kello kuusi illalla. Mr. Foggilla oli siis koko päivä aikaa katsella Kalifornian pääkaupunkia. Hän vuokrasi vaunut kolmesta dollarista ja nousi niihin MRS-audan kanssa. Paspartuu kiipesi kuskin viereen ja niin lähdettiin International Hotelliin. Korkealta asemaltaan paspartuu katseli suurella uteliaisuudella tuota isoa amerikkalaista kaupunkia, sen leveitä katuja, matalia taloja suorissa linjoissa, kirkkoja ja temppelejä anglosaksilaiskoottilaista tyyliä, suunnattoman suuria laivaveistämöitä, tavaramakasiineja, isoja kuin palatsit, mitkä puusta, mitkä tiilistä kaduilla kiiteli suurin joukoin rattaita, omnibusseja, raitiotievaunuja ja laitakäytävillä vilisi amerikkalaisia ja eurooppalaisia kuin myös kiinalaisia ja hinduja, sanalla sanoen väestö, jonka luku oli 300 000. Paspartuu oli kovin hämmästynyt kaikesta, mitä sai nähdä. Tässä nyt oli tuo salunomainen kaupunki vuodelta 1849 rosvojen, murhapolttajain ja murhamiesten kaupunki, jonne tätä heittiöväkeä oli rientänyt kultaa kaivamaan, jossa oli pelattu kultahiirasta pistoli toisessa ja puukko toisessa kädessä. Mutta nuo hyvät ajat olivat olleet ja menneet. San Francisco oli nyt suuri kauppakaupunki. Kadut leikkaavat toisiansa suorissa kulmissa suoden sijaa viheriöitseville skuoreille. Kaikkien niiden ylitse kohoili kaupungintalon korkea torni, jossa yövartijat vahtiansa pitävät. Sitä paitsi oli siinä kiinalainen kaupunki, ikään kuin olisi tuotu lelurasiassa taivaan lasten valtakunnasta. Ei täällä näkynyt sombreroja, ei punaisia paitoja kullankaivajain ajoilta, ei höyhentöyhtöisiä indiaanipäähineitä, Kaikkialla vain kentlemanne ja silkkihatut päässä ja mustat puvut yllä, ja kaikilla niillä oli sanomaton kiire. Muutamien katujen varsilla, niin kuin Montgomery Streetin, Lontoon Regent Street, Pariisin Boulevard DS Italiens, New Yorkin Broadway, oli peräkkäin pitkissä riveissä komeita puoteja, joiden akkunoihin oli asetettu tuotteita ja teoksia kaikilta maailman kulmilta. International Hotellin tultua tuntui paspartuusta niin kuin oltaisiin ihan Englannissa. Alakerrassa oli suunnattoman suuri bar, jonkinlainen ravintola, jossa ken hyvänsä sai nauttia kuivattua lihaa, ostronisoppaa, piskuiteja ja sesterjuustoa ihan ilmaiseksi. Ei huolinut maksaa muusta kuin juomatavaroista, oluesta, portviinistä, sherrystä, jos kenen mieli sellaista teki tämä oli Paspartuun mielestä oikein kerrassaan amerikkalaista. Pääravintola oli komea. Mr. Fogg ja MRS Auda kävivät pöytään, johon pikimustat neekerit kantoivat heille hienoja herkkuja pikkaraisissa astioissa. Murkinan jälkeen meni Phileas Fogg MRS Audan kanssa Englannin konsulivirastoon näyttämään passiansa. Kadulla hän kohtasi palvelijansa, joka esitteli, että ennen rautatiele lähtöä ostettaisiin muutama tusina Enfielin pyssyjä tahi revolveria. Paspartuu näet oli kuullut puhuttavan, että Siuks ja Pavnies indiaanit joskus pysäyttävät junia ryöstääkseen matkamiehiä, aivan kuin tavalliset maantierosvot Espanjassa. Mr. Fogg arveli tuommoisen varovaisuuskeinun olevan aivan tarpeetonta, mutta jätti kumminkin palvelijansa omaan valtaan tehdä mitä parhaaksi näkee. Tuskin hän oli astunut pari ja sataa askelta edemmäksi, kun kohtasi Fixin. Poliisimies näytti peräti kummastuneelta. Mitenkä? Mr. Fogg ja hän olivat yhdessä tulleet Tyynen valtameren yli näkemättä toisiansa laivalla. Sehän ihmeellistä kaikissa tapauksissa ei Fix voinut muuta kuin olla sanomattomasti iloinen kohdattuaan tämän kentlemannin, jolle hän oli niin suuressa kiitollisuuden velassa, ja koska asiansa vaativat häntä Eurooppaan, niin pitäisi hän kunnianansa saada matkustaa näin hauskassa seurassa. Mr. Fogg vastasi kunnian olevan hänen puolellaan, ja Fix, joka oli päättänyt pitää silmällä kaikkia hänen askeleitansa, pyysi saada heidän seurassansa tulla katselemaan tätä kummallista kaupunkia hänen pyyntöönsä suostuttiin. Ja näin he menivät MRS Auda, Phileas Fogg ja Fix astumaan katuja pitkin. Pian he tulivat Montgomery Streetille, jossa ihmisiä tulva ili äärettömästi. Kadulla ja sivukäytävillä vilisi ihmisiä, huolimatta vaunuista ja muista ajoneuvoista, joita lakkaamatta kulki edestakaisin. Eläviä ilmoituksia kulki väentungoksessa, lippuja liehui joka haaralla. Kovia huutoja kuului kaikkialta. Eläköön Kamerfield. Eläköön Mandiboy. Tässä oli nähtävästi kokous, niin ainakin Fix arveli ja lisäsi. Parasta lienee, ettemme mene vääntungokseen, ei sieltä muuta saa kuin nyrkin iskuja. Niin kyllä, sanoi Phileas Fogg, ja nyrkin isku, vaikka olisikin niin sanottu valtiollinen, on nyrkin isku kumminkin. Fix katsoi velvollisuudekseen nauraa näin sukkelalle pilapuheelle. Voidaksensa paremmin nähdä ja olla suojassa tungokselta asettuivat MRS Auda, Phileas Fogg ja Fix erään rakennuksen portaiden pengerrykselle. Toiselle puolen katua hiilikauppiaan varaston ja petrolikauppiaan puodin välille oli rakennettu suuri puhujalava, jota kohti väki näkyi liikkuvan. Mutta mikähän kokous tämä oli? Sitä ei Fileas Fogg tiennyt sanoa. Oliko tässä valittavana korkea siviili tai sotavirkamies, valtion kuvernööri tai edusmies kongressiin? Jotain sellaista se mahto olla, päättäen tuosta suuresta kiihkosta, jossa koko kaupunki näkyi olevan. Yhtäkkiä syntyi suuri liike kansassa. Kaikki nostivat kätensä ylös. Muutamat olivat nyrkissä ja näkyivät kohovan pudotakseen jälleen alas lujalla iskulla, kesken huutoja ja kirkumisia, epäilemättä sangen tuntuva äänestämisen tapa. Kansanjoukko aaltoili sinne tänne, lippuja liehuteltiin, ne katosivat hetkiseksi ja ilmaantuivat jälleen, mutta aivan repaleisina. Väen aaltoileminen läheni aina portaille saakka, päitten kohotessa ja laskeutuessa aivan kuin aallot äkkinäisen vivurin noustua. Mastain hattujen luku väheni vähenemistään, ja suurin osa niistä näkyi kutistuneen pienemmäksi entistänsä. Nähtävästi on tämä joku valtiollinen meeting kokous, sanoi Fix, ja toimeenpantu kaiketi hyvinkin tärkeän asian tähden. En yhtään kummastelisi, jos jälleen nousisi alabama juttu, vaikka se onkin ratkaistu. Saattaa olla, sanoi Mr. Fogg kuivasti. Kaikissa tapauksissa, jatkoi Fix, on tässä kaksi riitapuolta, de honourable Kamerfieldin ja de honourable Mandiboin. MRS Auda nojaten Phileas Foggin käsivarteen katseli kummastellen tuota pauhaavata joukkoa. Fix kyseli paraillaan lähellä seisovittilta syytä tähän meluun, mutta samassa alkoi entistä suurempi liike. Eläköön huudot ja sättimiset kasvoivat entistä hurjemmiksi. Lipunvarret muuttuivat tappeluaseiksi. Ei käsiä missään, pelkkiä nyrkkejä vain. Pysähtyneiden vaunujen katoilta annettiin iskuja puoleen ja toiseen. Heittoaseina käytettiin mitä sattui. Kenkiä ja saappaita lenteli ilmassa, kuuluipa pari revolverinkin laukausta pamahtavan niin kansallisesti ja kodikkaasti. Väki läheni portaita ja alimmaiset raput tulivat pian täyteen. Toisen puolueen oli nähtävästi täytynyt peräytyä, vaikkei vielä voitu sanoa Mandiboinko vai Kamerfieldin. Parasta lienee, että väistymme pois täältä, sanoi Fix, joka piti oikein isällistä murhetta herra Foggista, sillä jos Englannilla on lusikka tässä liemessä, ja täällä saavat tietää, mistä maasta me olemme, niin saattaa käydä hullusti. Englannin kansalainen yritti herra Fogg sanoa. Mutta hän ei ennättänyt puhua loppuun hänen takanansa portailla nousi hirveitä huutoja, eläköön mandiboi, eläköön, hip, hip, hurraa. Siellä oli joukko mandiboilaisia, jotka rupesivat ahdistamaan kamerfieliläisiä sivulta päin. Mr. Fogg, MRS Auda ja Fix olivat kahden tulen välissä. Väistyminen oli myöhästä. Tuo ihmisjoukko, varustettu lyijypäisillä sauvoilla ja karangoilla, oli vastustamaton. Phileas Fogg ja Fix, jotka koettivat suojella nuorta rouvaa, saivat senkin seitsemän kolausta ja tyrkkäystä. Mr. Fogg, tyynenä kuin ennenkin, koetti puolustaa itseään sillä voimalla, minkä luonto on pannut jokaisen englantilaisen kyynärpäihin, mutta turhaan. Muuan kookas harteva, tummaihoinen punaparta, joka näkyi olevan joukon johtajana, Nosti hirveän nyrkkinsä Mr. Foggia vastaan ja olisi kohdellut häntä oikein kovalla kädellä, jollei uskollinen fix olisi asettunut väliin ja saanut lyöntiä omaan kalloonsa. Iso kuhmu nousi heti paikalla salapoliisin korkean hatun alla, joka litistyi litteäksi kuin pannukakku. — Jankee, sanoi herra Fogg luoden vastustajansa silmäyksen täynnä ylenkatsetta. — English kyllä kohtaamme vielä toisemme. Kohtaamme kyllä. Milloin vaan tahdotte. Nimenne. Phileas Fogg. Ja teidän. Eversti Stamp Proctor. Väkijoukko kulki ohitse. Fix kaatui kumoon, mutta nousi jälleen. Hän ei ollut saanut mitään sen pahempaa vammaa, mutta hänen vaatteensa olivat ihan repaleissa. Hänen matkanuttunsa oli kahtena kappaleena ja housut olivat sen pukuosan kaltaiset, joita muutamat indiaaniheimot pitävät, otettuaan kumminkin muotinsa heilläkin ensin pois takakappaleen. MRS-audalle kaikeksi onneksi ei ollut tapahtunut mitään pahaa. Nyrkin iskun sai Fix pitää hyvänään. Kiitos, sanoi Mr. Fog hänelle, kun oli päästy vääntunnuksesta. Ei kestä kiittää, vastasi Fix, mutta tulkaa. — Minne? — Vaatepuotiin. Semmoisessa puodissa käynti olikin sangen tarpeen. Phileas Fogg ja Fix olivat tosiaankin niin revityissä puvuissa, että olisi saattanut luulla heidän vastikään innokkaasti tapelleen keskenänsä Kamerfieldin tai Mandiboin tähden. Tunnin kuluttua olivat he jälleen hyvissä vaatteissa ja palasivat takaisin International Hotelliin. Paspartuu odotteli isäntänsä ja oli jo hankkinut puolen tusinaa kuusipiippuisia puukkorevolvereita. Nähtyään Fixin isäntänsä seurassa hän synkistyi, mutta MRS Audan kerrottua kohtauksesta kadulla tuli Paspartu jälleen hyville mielin, eihän Fix ollutkaan vihollinen, vaan liittolainen. Mies näkyi pitävän sanansa. Päivällisen jälkeen he nousivat jälleen vaunuihin mennäkseen rautatielle vaunun ovella kysäisi Mr. Fogg Fixiltä. Oletteko nähneet Eversti Proctoria? En, vastasi Fix. Kyllä minä tulen takaisin Amerikkaan häntä hakemaan, virkkoi Phileas Fogg kylmästi. Englannin alamainen ei voi sietää tuommoista loukkausta. Poliisimies naurahti, mutta ei vastannut mitään. Niin kuin näkyy, oli Mr. Fox sellaisia englantilaisia, jotka eivät suvaitse kaksintaisteluita omassa maassaan, mutta kernaasti tappelevat ulkomailla ylläpitääkseen kansansa kunniaa. Neljännestä vailla kuusi he tulivat junalle, joka oli valmiina lähtemään. Rautatievaunuun astuessaan virkkoi herra Fogg kondukteerille. Tänään hän on tapahtunut melskeitä San Franciscossa. Se oli vain meeting, sir. Ruulin huomanneeni kiihkoa kaduilla. Se oli vain yksinkertainen vaalikokous. Kaiketi valittiin rykmentin päällikkö. Kysäisi Mr. Fogg. Ei, sir, valittiin rauhantuomari. Phileas Fogg astui vaunuun ja juna läksi liikkeelle. Ruku 26 Pacific Rautatiellä Ocean tiedusteluosasto Ocean Valtamerestä Valtamereen, niin sanovat amerikkalaiset, näillä kolmella sanalla nimittäin sitä Grand Trunkia, isoa emärataa, joka leveimmältä kohdalta kulkee Yhdysvaltain halki. Mutta oikeastaan jakaantuu Pacific Railroad kahteen eri osaan, Central Pacific, San Franciscon ja Ogdenin välillä ja Union Pacific, Ogdenin ja Omahan välillä. Omahassa yhtyy viisi eri haaraa, jotka yhdistävät sen New Yorkkiin. New Yorkin ja San Franciscon välillä kulkee siis nyt rautatie, jonka pituus on kokonaista 3786 englantilaista peninkulmaa. Omahan ja Tyynen valtameren välillä kulkee rata halki alueen, jossa vielä asuu indiaaneja ja petoeläimiä nimittäin sen laajan maakunnan kautta, jota mormonit rupesivat asumaan vuonna 1845, sitten kuin heidät oli karkoitettu Illinoisista. Ennen vanhaan viivyttiin New Yorkin ja San Franciscon välillä parhaimmassakin tapauksessa kuusi kuukautta, nyt tuo matka suoritetaan seitsemässä päivässä. Vuonna 1862 päätettiin rakentaa mainittu rautatielin ja 41. ja 42. leveyspiirin välille, vaikka eteläisten maakuntain edusmiehet olivat tahtoneet sitä vedettäväksi etelämpään. Presidentti Lincoln itse määräsi linjain yhdyntäkohdaksi omahan Nebraskan valtiossa. Työ aloitettiin heti paikalla ja lopetettiin piakkoin sillä amerikkalaisella tarmolla, jolle outoa on paperin töhrintä ja virkavaltaisuus. Työn pikaisuudesta ei kumminkaan ollut haittaa sen kelvollisuudelle. Preerioilla saatiin säännöllisesti puolitoista peninkulmaa valmiiksi joka päivä. Veturi kulki eilen pantuja kiskoja myöten ja toi kiskoja huomista varten, kulkien uusia kiskoja myöten, sitä mukaan kuin niitä ennätettiin naulata kiinni. Päsifiktiehen yhtyy useampia haararatoja ajovan Kansasin, Koloraadon ja Oregonin valtioista. Omahasta lähdettyään kulkee rata Plattejoen läntistä rantaa pohjoisen haaran suulle saakka, seuraa sitten eteläistä haaraa, kulkee Laramien ja Vahsatsvuorten kautta, kiertää Suolajärven, saapuu Lake Salt Cityin, Mormonien pääkaupunkiin, laskee tuilla laaksoon, pistäytyy Amerikan erämaahan, Sedarvuorten ja Humboldtin toiselle puolelle. Seuraa Humboldt virtaa Sierra Nevadan ja Sacramenton kautta ja laskee vihdoin Tyynen valtameren rannalle. Kaltevuus ei ole missään, ei edes kalliovuorillakaan, isompi kuin 12 jalkaa tuhannelle. Sellainen on tuo pitkä rautasuoni, jonka junat kulkevat seitsemässä päivässä, ja jota myöten Mr. Fogg, niin hän ainakin toivoi, oli saapuva New Yorkiin niin hyvissä ajoin, että hän joulukuun 11. päivä pääsee lähtemään sieltä laivalla Liverpooliin. Vaunu, johon Phileas Fogg oli sijoittunut, oli neljällä pyöräparilla kulkeva. Mitään eri osia ei vaunussa ollut, vaan kummallekin seinälle oli asetettu sohvia, joiden välinen käytävä vei toaletti- ja kabinettihuoneisiin, niin kuin kaikissakin vaunuissa. Junan kaikki vaunut olivat yhdistyksissä keskenään sivukäytävällä, jota myöten matkustajat pääsivät kulkemaan junan päästä toiseen. Siten oli heillä käytettävinään salonkivaunuja, avovaunuja, ruokailuvaunuja, kahvilavaunuja. Ei puuttunut enää kuin teatterivaunuja. Mutta kyllä niitäkin vielä joskus hankitaan. Sivukäytävää myöten liikkui lakkaamatta kirja ja sanomalehtikauppiaita tavaroitaan tarjoilemassa, samoin niitä, jotka myyskentelivät liköörejä, ruokatavaroita, sikareja. Ostajia ei suinkaan puuttunut. Matkustajat olivat lähteneet Oaklandin pysäyspaikalta kello kuusi illalla. Oli pilkkopimeä ja ilma kylmä, taivas oli pilvessä ja lupasi lumisadetta. Juna ei kulkenut kuin 32 kilometrin nopeudella tunnissa, pysäykset siihen luettuina, mutta silläkin nopeudella olisi ennätetty perille määrätyssä ajassa. Vaunuissa ei puheltu juuri ollenkaan, unikin jo rupesi uuvuttamaan matkustajia. Paspartuu istui salapoliisin vieressä puhuttelematta häntä kumminkaan. Viimeisten tapausten jälkeen oli heidän välinsä käynyt hyvin kylmäksi. Ei myötätuntoisuutta enää, ei luottamusta. Fix oli entisellään, mutta Paspartu pysytteli he hänestä loitompana, valmiina kulistamaan entisen ystävänsä. Tunnin kuluttua junan lähdöstä rupesi satamaan lunta, onneksi ei kumminkaan niin suuressa määrin, että siitä olisi ollut haittaa junan kululle. Vaunun akkunoista ei näkynyt kuin ääretön valkoinen huntu, jota vastaan veturin höyry harmaana kuvastihe. Kello kahdeksan tuli vaunuun Stuart ja ilmoitti matkustajille, että maatapanon kello oli soinut. Pian oli tämä vaunu, sleeping car, muutettu makuuhuoneeksi. Sohvien selkämykset nostettiin ylös, niille laitettiin makuvuoteet, ja muutaman hetken kuluttua oli jokaisella matkustajalla mukava vuode, joka paksuilla uutimilla oli peitetty kaikilta kärkkäiltä silmäyksiltä. Lakanat olivat lumivalkoisia, pielukset pehmoisia, ole hyvä vaan ja käy maata, ja niinpä kaikki tekivätkin, niin kuin olisi oltu mukavan postilaivan hytissä. Mutta sillä välin juna kiiti täysin höyryin Kalifornian kautta. San Franciscon ja Sacramenton välillä on maa tasaista. Sillä osalla rautatietä, jonka nimi on Central Pacific Road, on lähtökohtana ensin Sacramento, josta se kulkee itää kohti, kunnes yhtyy omahasta tulevaan rataan. San Franciscosta Kalifornian pääkaupunkiin kulki tie suoraan koillista kohden, seuraten San Pablon lahteen laskevan Amerikan Riverin rantaa. Näiden kahden tärkeän kaupungin välillä, jota on 120 peninkulmaa, kului kuusi tuntia, niin että kello 12 kuljettiin sakramenton ohi, matkustajain maatessa sikeintä untansa. He eivät siis nähneet ensinkään tätä suurta kaupunkia, jossa Kalifornian hallitusvirastot istuvat, eivät sen leveitä katuja, eivät sen komeita hotelleja, puistoja eivätkä kirkkoja. Sakramentosta lähdettyään tuli juna Junctionin, Roddinin, Auburnin ja Kolfaksin asemain kautta Sierra Nevadan vuoristoon. Kello seitsemän aamulla kuljettiin siskon aseman kautta ja tuntia myöhemmin oli makuuhuoneet jälleen muutettu tavallisiksi rautatievaunuiksi ja matkustajat saivat nyt akkunoista katsella kauniita maisemia tässä vuoriseudussa. Rata totteli sierran oikkuja, kulkien milloin ihan lähitse vuoren kuvetta, milloin pauhaten jyrkkäin kuilujen äyräillä, kierrellen isoissa käyrissä liian teräviä nurkkia, milloin sujahtaen ahtaisiin soliin, joista ei olisi luulut ulos pääsevänkään. Veturi kimoolelen säkenissänsä kuin pyhä lipas, heittän lyydystänsä kellertävää valoa, kumautellen hopeoitua kelloansa, lehmän heitturi edessään kuin hyväkin etulinnotus, yhtyi vihelyksillään ja jyrinällään vuorivirtain ja koskien pauhuun ja tuprutellen savuansa ylös honkain tummiin latvoihin. Matkalla oli peräti vähän tunnelleja ja siltoja. Rata pysytteli he vuorien rinteillä, hakematta suorinta tietä ja loukkaamatta luontoa. Kello yhdeksät paikoilla juna kulki Karsonin laakson kautta Nevadan valtioon, pyhä vain pyrkien koillista kohti. Puolen päivän aikana pysähdyttiin Renon asemalle, jossa oli 20 minuuttia murkina-aikaa. Tästä lähtien nousee Rata Humboldt joen vartta muutamia peninkulmia pohjoiseen. Sitten se kääntyy itää kohti, pysytellen virran rannalla hamaan Humboldt Range-siin saakka, jonka lähteet ovat Nevadan itäisimmässä päässä. Murkinoituansa kävivät Mr. Fogg, MRS Auda, Fix ja Paspartu jälleen vaunuun, jossa he mukavasti istuen katselivat ohi kiitäviä maisemia, äärettömiä ruohokenttiä taivaan rannassa kohoilevia vuoria ja pauhaavia koskia. Silloin tällöin näkyi lauma biisonihärkiä etäällä, näyttäen mustalta muurilta. Näistä suunnattomissa laumoissa kulkevista märehtiöistä on junille välistä voittamattomia haittoja. Usein on niiden nähty tuhansittain tiheissä riveissä kulkevan tuntikausia radan poikki ja junain on täytynyt pysähtyä ja odottaa, kunnes ne ovat kulkeneet ohitse. Semmoinen tapaus sattui nytkin. Kello kolme illalla sulki junalta tien iso lauma, jossa oli vähältänsä kymmenen tai kaksitoista tuhatta päätä. Vähennettyään vauhtinsa oli veturi koettanut tunkeutua tuon suunnattoman joukon läpi, mutta turhaan sen täytyy pysähtyä. Niin nuo härät amerikkalaiset sanovat niitä, vaikkei ihan oikein, puhvelihäriksi, kulkivat verkalleen radan poikki, mylvien toisinaan kauheasti. Ne ovat isompia kuin Euroopan härät. Niillä on lyhyet jalat ja häntä, sään kohdalla korkea kyttyrä, hajasarvet päässä, kaulassa ja olkapäillä pitkäkarvainen harja. Ei ollut yrittämistäkään estää niiden kulkua. Kun biisonihärät ovat kerran alkaneet kulkea jotakin suuntaa, ei niitä enää mikään saa siltä suunnalta poikkeamaan. Se on pauhaava nousuvesi elävää lihaa, jota ei mikään sulku voi pidättää matkustajat katselivat tuota kummallista näkyä sivukäytäviltä. Mutta se, jota viivytys kipeimmin koski, nimittäin Phileas Fogg, hän istui paikallaan, tyynesti odotellen, milloin muka härät tahtoisivat päästää junan kulkemaan. Paspartuu oli raivoissaan. Hän oli vähällä laukaista koko pistoliarsenaalinsa tuohon korvennettavaan laumaan. On se tämäkin vaan maata. Huudahti hän. Herät täällä pysäyttelevät junia ja astua laahavat juhlakulussa, vähäkään kiiruhtamatta, ikään kuin eivät näkisi estävänsä ihmisiä matkustamasta. Peijakas! Hauska olisi tietää, onkohan tämäkin vastus jo ollut ennakolta kirjoitettuna Mr. Foggin päiväkirjaan. Ja hyvä se on koneenkäyttäjäkin. Ottais ja pukkais masin allaan kylkeen koko tuota petojen paljoutta. Mutta siitäpä ei olisi mitään hyötyä ollut. Etumaiset härät tosin olisivat kaatuneet, mutta sitten olisi junan täytynyt pysähtyä, ja täysissä höyryissä ollessaan se olisi vielä helposti saattanut suistua radalta, ja sitten vasta pulassa olisi oltu. Parasta oli siis vain odottaa kärsivällisesti, viivytyksen hän saa pian korvatuksi enentämällä vauhtia. Härkäen ohikulkua kesti ummelleen kolme tuntia. Ilta pimeni jo, kun viimeiset rivit kulkivat radan poikki. Lauman etupää katosi silloin jo eteläisen taivaan rantaan. Kello kahdeksan juna kulki Humboldt Rangein ohitse ja saapui kello puoli kymmenen Utahin maakuntaan, Suuren Suolajärven seutuun, mormonien omituiseen maahan. Luku 27, junan kulkiessa 20 peninkulmaa tunnissa kuuntelee Paspartuu luentoa mormonien historiasta. Yöllä joulukuun viides ja kuudes päivän välillä kulki juna noin 50 peninkulmaa kaakkoista kohti, sitten se kulki yhtä kauas koilliseen ja läheni isoa suolajärveä. Paspartuu astui ulos kello yhdeksän aamulla sivukäytävälle raitista ilmaa hengittämään. Ilma oli kylmä, taivas harmaissa pilvissä, lunta ei kumminkaan satanut. Aurinko kuusi sumun lävitse isona kultaliuskana ja paspartuu laski par aikaa, kuinka monta puntaa muka semmoinen kimppu maksaisi, kun hän äkkiä keskeytyi työssään, huomioaten erään hyvin kummallisen näköisen miehen astuvan luokseen. Tämä mies, joka oli tullut junaan Elkon asemalta, oli pitkä, mustaverinen ja mustaviiksinen mies, mustissa sukissa, mustassa hatussa, mustissa liiveissä, mustissa housuissa, valkoinen liina kaulassa ja koirannahkaiset sormikkaat käsissä. Nähtävästi hän oli pappi. Hän kulki junan päästä toiseen kiinnittäen oblaateilla joka vaunun ovelle käsinkirjoitetun lipun. Paspartu meni katsomaan, mitä lippuja nuo olivat, ja luki siinä, että de Honourable, Elder, Vanhin, William Hitch, mormonilainen lähetyssaarnaaja, aikoo junassa numero 48 ja vaunussa numero 117 kello 11 pitää esitelmän mormonilaisuudesta ja kutsuu siihen kaikkia gentlemanneja, jotka haluavat saada lähempiä tietoja viimeisten päiväin pyhäin uskonnosta. Minä ainakin menen kuulemaan, arveli Paspartuu, joka ei mormonilaisuudesta muuta tiennyt kuin että monivaimoisuus on heidän yhdyskuntansa perustuksena. Tietoluennosta levisi pian yli koko junan, jossa tällä kertaa oli satakunta matkustajia. Näistä oli noin 30 henkeä asettunut kello 11 sohville vaunussa numero 117. Paspartuu istui ensimmäisenä uskovaisten joukossa. Herra Fogg ja Fix eivät olleet tahtoneet vaivata itseänsä sinne. Määrättynä aikana nousi Elder William Hitch ja närkästyneellä äänellä, ikään kuin joku olisi häntä vastaan väittänyt, kiljaisi. Sen minä vaan sanon, että Joes nyt on marttyyri, että hänen veljensä Hyram on marttyyri, ja että Yhdysvaltain hallituksen vainoamiset tekevät vielä Brian Jongistakin marttyyrin. Kuka uskaltaa väittää tätä vastaan? Kukaan ei uskaltanut väittää tuota lähetyssaarna ajaa vastaan, jonka kiihkoinen puhe oli täydessä ristiriidassa hänen tyynten kasvojensa ilmeen kanssa. Hänen närkästykseensä oli epäilemättä syynä se seikka, että tämä aika oli mormonilaisuudelle kovain koetusten aikaa. Yhdysvaltain hallitus olikin koettanut suistaa näitä yltiöpäitä. Se oli ottanut valtoihinsa Utahin alueen ja asettanut sen Yhdysvaltain lakien alaiseksi, vangittuaan ensin Brian Youngin, jota syytettiin kapinasta ja monivaimoisuudesta. Siitä pitäen ovat profeetan oppilaat toimineet puolta suuremmalla vireydellä sekä puheessa että kirjallisuudessa vastustaen kongressin vaatimuksia. Niin kuin näkyy, harjoitti Elder William Hitch käännytystä rautatielläkin. Ja niin kertoi hän nyt, milloin korottaen, milloin alentaen ääntänsä ja rajusti viuhtoen käsillään mormonilaisuuden historian aina Vanhan testamentin ajoilta ruveten, kuinka Israelissa eräs mormonilainen profeetta Joosepin suvusta julkaisi uuden uskonnon asiakirjat ja testamenttasi ne pojallensa Moromille, kuinka vuosisatain kuluttua Josef Smith nuorempi. Farmari Vermontin valtiossa käänsi tämän teoksen egyptiläisestä painoksesta ja nousi profeetaksi vuonna 1825, kuinka viimein enkeli. Taivaasta ilmestyi hänelle palavassa metsässä ja antoi hänelle Herran aikakirjat. Nyt meni muutamia kuulijoita pois, heitä kun. Nuo historialliset silmäykset eivät huvittaneet, mutta William Hitch jatkoi vain luentoansa, kertoen, Kuinkas nyt nuorempi isänsä, kahden veljensä ja muutamain opetuslastensa kanssa perusti viimeisten päivien pyhien uskonnon, joka pian levisi Amerikassa ja sieltä Englantiin, Skandinaaviaan ja Saksaan, saaden uskolaisia ei ainoastaan ammattilaisista, vaan myös vapaiden taiteiden harjoittajista, kuinka siirtokunta perustettiin ohioon, kuinka Kirklandiin rakennettiin kirkko, joka maksoi. 200 000 dollaria, ja jonka ympärille nousi kaupunki kuinka Smythistä tuli toimelias pankkiiri ja kuinka hän eräältä muumioiden näyttäjältä sai papyroskääreen, jossa oli Abrahamin ja muiden kuuluisain egyptiläisten omin käsin kirjoittama kertomus. Tätä juttua piisasi niin kauan, että kuulijain luku väheni vähenemistään, lopulta niitä tuskin oli kahtakaan kymmentä henkeä. Mutta siitä huolimatta kertoili Elder vaan tyyten tarkoin, kuinka Zhou nyt vuonna 1837 teki konkurssin ja kuinka hänen velkojansa tervasivat hänet ja vierittelivät häntä sitten höyhenissä. Kuinka hän muutaman vuoden kuluttua entistä rehellisempänä ja entistä isommassa arvossa pidettynä ilmaantui Independansen kaupunkiin Missuurissa ja tuli esimieheksi kuuluisassa seurakunnassa, jossa oli kokonaista 3000 opetuslasta ja kuinka hän sitten pakanain vihan vainoamana oli pakotettu pakenemaan kaukaiseen länteen. Nyt oli enää kymmenen kuulijaa läsnä ja niiden joukossa vilpitön paspartuu, joka oli pelkkänä korvana. Ja nyt hän sai tietää, kuinka myt monen vainon perästä ilmaantui Ilinoisiin ja perusti Armon vuonna 1839 Mississippin rannoille nauvoon nimisen kaupungin, jonka väkiluku nousi 25 000 henkeen. Kuinka Mythistä tuli sen kaupungin pormestari ja ylimmäinen tuomari ja sotajoukkojen päämies? Kuinka hän vuonna 1843 astui esiin ehdokkaana Yhdysvaltain presidentin virkaan? kuinka hänet viimein houkuteltiin erääseen salaliittoon Karthakossa, kuinka hänet heitettiin vankeuteen. Ja kuinka muutamat valepukuiset miehet hänet vihdoin murhasivat. Nyt ei ollut vaunussa enää muita kuulijoita kuin paspartuu. Yksinään ja häneen nyt Elder kiinnitti silmänsä, kertoen hänelle, kuinka kaksi vuotta Smythin murhan jälkeen hänen seuraajansa, tuo Jumalan lähettämä profeetta Brian Young läksi pois nauvoosta ja asettui Suolajärven rannalle, ja kuinka siellä, tuolla ihmeteltävällä alueella, tuossa hedelmällisessä maassa sen tien varrella, joka kulkee Utahin kautta ja jota myöten siirtolaiset kulkevat Kaliforniaan, tuo uusi siirtokunta kasvoi suunnattoman nopeasti, juuri mormonilaisuudessa sallitun. viois uuden avulla. Siitäpä syystä juuri, lisäsi William Hitch, kongressi meitä kadehtii, juuri siitä syystä Yhdysvaltain sotamiehet ovat tallanneet utahin vainiot, juuri siitä syystä meidän päällikkömme, profeetta Brian Young on otettu kiinni vastoin kaikkea ihmisoikeutta. Mutta meidätkö ylivoima musertaisi? Ei tässä maailmassa. Karkoittakoot he meidät Vermontista, Illinoisista, Ohaiosta, Missourista, Jutahista, Kyllä me sittenkin löydämme vapaan alueen, jonne telttamme teemme. Ja te, uskollinen ystäväni, lisäsi Elder ja iski kiivaan katseen ainoaan kuulijaansa, tottahan te vannotte uskollisuutta lipullemme. Niinhän sitä nyt vannottiinkin, virkkoipas partuu rohkeasti ja meni pois jättäen riivatun saarnaajan korpeen yksiksensä huutamaan. Tällä välin oli juna kulkenut hyvää vauhtia ja saapui kello puoli yksi Suolajärven luoteiseen päähän. Tänne näkyi tuo laaja järvi, jota myös sanotaan kuolleeksi mereksi, ja jonne amerikkalainen Jordan laskee vetensä. Tuo kummallinen järvi, jota ryhmyiset valkoisen suolan peittämät kalliot reunustavat, oli ennen paljoa isompi, mutta aikain kuluessa ovat sen rannat kohonneet, supistaneet sen alaa ja suurentaneet sen syvyyttä. Suolajärvi, noin 70 peninkulmaa pitkä ja noin 35 penink. Leveä on 3800 jalkaa ylempänä merenpintaa. Olen aivan erilainen kuin kuollut meri, joka on 1200 jalkaa alempana, on sen suolaisuus melkoisen suuri sen vedessä, kun on neljäs painoosa kiinteitä aineksia liouenneina. Sen ominaispaino on 1,7, jos veden ominaispaino on ensimmäinen kala, ei elä sen vedessä. Kalat, joita sinne tulee Jordanin, Weberin ja muiden pikkujokien mukana, kuolevat pian. Sanotaan sen veden olevan niin sakeata, ettei siihen voi sukeltaa, mutta tämä ei ole totta. Järven rannat olivat tavattoman hyvin viljeltyjä, mormonit näet ovat taitavia maanviljelijöitä. Latoja ja suojuksia kotieläimille, laveita vehnä- ja maissipeltoja, reheviä niittyjä. Kaikkialla ruusupensaita, akaasioita ja euforbioita tuommoiselta oli tuomaa näyttävä kuuden kuukauden perästä, mutta nyt oli kaikki kätketty hienon lumeen, jota pyry hiljalleen pöyhötteli. Kello kaksi astuivat matkustajat vaunuista Ogdenin asemalla. Juna oli lähtevä tästä vasta kello kuusi, niin että Mr. Foggilla, M.R.S. Audalla ja heidän kahdella seurakumppanillansa oli aikaa mennä erästä sivurataa myöten katselemaan Pyhäin kaupunkia kahdessa tunnissa oli kaupunki katseltu. Se on kaikin puolin amerikkalainen ja rakennettu samaan malliin kuin muutkin kaupungit Yhdysvalloissa, suunnattomiksi sakkilaudoiksi, suorein kulmien surullisella alakuloisuudella, niin kuin Victor Hugo sanoo. Pyhäin kaupungin perustaja, kaikki ne uusine aatteineen, oli kumminkin pysynyt tuossa anglosaksien symmetrian halussa tässä kummallisessa maassa tehdään kaikki neljöissä kaupungit, talot, tyhmyydet. Kello kolme kulkivat matkustajat kaupungissa, joka on rakennettu Jordan Puron ja Vahsatsvuorten lähimmäisten rinteiden keskelle. Kirkkoja oli peräti vähän. Huomattavia rakennuksia olivat profeetan talo, raastupa ja arsenaali, edelleen sinervistä tiilistä rakennetut talot verantoineen ja pylväikköineen puutarhain sisässä. Kaupunkia ympäröi savesta ja piikivestä tehty muuri, joka oli rakennettu vuonna 1853. Valtakadun varrella oli muutamia lipuilla koristettuja hotelleja, niiden joukossa Lake Salt House. Mr. Foggin ja hänen seurakumppaniensa mielestä ei kaupungin väkiluku ollut sanottavan suuri. Kadut olivat melkein tyhjiä, paitsi niitä, jotka veivät temppeliin sinne saapuivat he vasta monen korttelin kautta kuljettuaan. Naisia oli arvattavasti hyvin paljon. Ei saa kumminkaan luulla, että joka ainoalla mormoonilla on useampia vaimoja. Kukin saa menetellä vapaan tahtonsa mukaan, mutta huomattava on, että Utahin tyttäret ne ovat hyvin halukkaita miehelään pääsemään, sillä heidän uskontonsa mukaan vanhain piikain ei pidä näkemän taivaan iloa. Nämä poloiset eivät sen vuoksi näyttäneetkään iloisilta. Muutamilla epäilemättä rikkaimmilla oli yllään musta silkkisaketti, kainosti määntiljan tai saalin alla. Toisilla oli pukunaan vain indienni. Paspartuu nuori mies kun oli, katseli jonkinlaisella kauhulla noita mormonien tyttäriä, joiden oli määrä, useamman yhtä aikaa, tehdä mormoniherraa onnelliseksi. Miehiä varsinkin meidän selväjärkinen ystävämme sulkutteli. Hänen mielestään olisi oikein hirmuista, jos pitäisi useampia muijia yhtä aikaa kuljettaa tämän surun ja murheen laakson kautta, viedä heitä näin joukottain mormonien paratiisiin, jossa he alinomaa ovat yhdessä kunnioitettavan Smythin seurassa, hänen, joka on itse ylimmäinen koristus tässä hekuman kodissa. Hän ei tuntenut vähintäkään halua solmimaan avioliiton siteitä, ja hänestä näytti, kenties hän erehtyikin, että suolakaupungin tyttäret heittivät häneen silmäyksiä, jotka tekivät hänet hiukan rauhattomaksi. Onneksi ei hänen oloansa tässä pyhäin kaupungissa kestänyt kuin vähän aikaa. Näärättynä aikana olivat he jälleen sijoillansa vaunussa. Kuului vihellys, mutta juuri, kun veturin pyörät alkoivat saada junaa liikkeelle kuului huutoja, seis. Seis. Liikkeelle pantu juna ei enää pysähty. Mies, joka huuteli junaa seisahtumaan, oli nähtävästi joku myöhästynyt mormooni. Hän juoksi henkensä edestä. Hänen onnekseen ei asemahuoneella ollut portteja eikä aitoja, jonka vuoksi hän juoksi radalle, hyppäsi perimmäisen vaunun astinlaudalle ja läähättäen vaipui sohvalle vaunussa. Paspartu, joka oli katsellut noita voimisteluliikkeitä, silmäili nyt tuota myöhästynyttä herraa ja tunsi häntä kohtaan sangen suurta osanottoa kuultuaan hänen olevan utahilaisen, joka oli pötkäissyt pakoon perheriidan jälkeen. Kun mormooni oli jälleen toipunut, astui Paspartu hänen luokseen ja kaikkein kohteliemmalla tavalla kysäisi. Kuinkas monta vaimoa teillä on, nimittäin teillä yksinänne? Päättäen hänen kiireisestä juoksustaan oli Paspartuu näet luulut niitä olevan hänellä vähintään 20. Epätoivoisena käsiensä väännellen vastasi mormooni. Yksi on vain yksi ainoa, mutta onpa sitä siinäkin. Ruku 28 Paspartuu ei ota ymmärtääkseen järkevää puhetta. Lähdettyään Suolajärveltä, Okdenin pysäyspaikasta, juna kulki kokonaisen tunnin pohjoiseen päin aina Weber-virralle saakka, ja oli nyt San Franciscosta noin 900 peninkulman päässä. Siitä se kääntyi itää kohti Vahsats-vuoristoon. Tämä osa aluetta, nimittäin mainittujen ja varsinaisten kalliovuorten välillä, on ollut kova koetuskivi amerikkalaisten insinöörien taidolle. Tällä alalla onkin valtion apua käytetty 48 000 dollaria peninkulmaa kohti, jota vastoin tasaisella maalla sitä tarvittiin ainoastaan 16 000. Mutta niin kuin jo ennen sanottiin, insinöörit eivät ole tehneet väkivaltaa luonnolle, he ovat vain käyttäneet kavaluutta sitä vastaan, kiertämällä vaikeat kohdat, he ovat rakentaneet koko matkalla yhden ainoan tunnelin, jonka pituus on 14 000 jalkaa. Suolajärven rannalla oli rautatien korkein kohta. Siellä se muodostaa avaran kaaren laskeutuen Bitökriikin laaksoon, noustakseen sitten sille kohdalle, joka on Atlantin ja Tyynen valtameren välinen vedenjakaja. Virtoja oli tässä vuoristossa hyvin monta. Puisia siltoja oli rakennettu Maddi, Green ja muiden virtaen yli. Paspartuu kävi sitä rauhattomammaksi, mitä lähemmä matkan päätä tultiin. Fix sitä vastoin toivoi mitä pikimmin vain pääsevänsä tästä maasta, jossa oli niin työläs kulkea. Hän pelkäsi viivytyksiä, hän pelkäsi onnettomia kohtauksia, ja hän toivoi, kiihkeämmin kuin itse Phileas Fogg, pääsevänsä astumaan jalkansa Englannin maahan. Kello kymmenen illalla juna tuli Fort Bridgerin asemalle. Siitä se jatkoi matkaansa melkein heti ja saapui 20 peninkulmaa kuljettuansa, Vaiomingin, entisen dakotahin, valtion Creekin laakson kautta, josta osa koloraadon vesistöä saa alkunsa. Seuraavana päivänä, joulukuun seitsemäs, oli neljänneksen pysäys Green Riverin asemalla. Runta oli edellisenä yönä satanut hyvin paljon. Se kun oli ollut sateen sekaista, ei se kumminkaan saattanut tehdä haittaa junan kululle. Mutta paha ilma piti paspartuuta edelleen rauhattomana, sillä jos lunta tulee enemmän, niin se estää vaunun pyöriä pyörimästä, ja kuinka sitten käy Mr. Foggin matkan. Ja piti hän hänen niin kuin synniksi matkustamään ihan sydäntalvella. Arveli paspartuu. Eikös olisi voinut odottaa parempaa vuoden aikaa? Mutta tässä tuokiossa, jolloin paspartuun mielessä vain pyöri lumisateet ja kylmät ilmat, säikähti MRS Auda aivan toisenlaisesta syystä. Muutamat matkustajat olivat astuneet ulos vaunuista kävelemään Green Riverin laiturille odottaen junan lähtöä. Akkunasta näki nuori rouva heidän joukossaan Eversti Stamp Proctorin, tuon amerikkalaisen, joka oli ollut niin hävytön Phileas Foggia kohtaan San Franciscossa. MRS Auda vetäytyi akkunasta pois, jottei häntä huomattaisi. Tämä seikka saattoi nuoren rouvan levottomaksi. Hän oli kiintynyt tuohon mieheen, joka kaikessa kylmyydessäänkin osoitti hänelle joka päivä mitä uskollisinta huolenpitoa. Hän kaikettikaan ei vielä ymmärtänyt koko sen tunteen syvyyttä, jota hänen pelastajansa hänessä herätti, ja tätä tunnetta hän vielä nimitti vain kiitollisuudeksi, mutta paljon enemmän se oli kuin kiitollisuus. Hän tunsi sydämen ahdistusta, huomattuaan nyt tuon ilkeän Everstin, jolle Mr. Fogg ennemmin tai myöhemmin oli kostava hänen röyhkeytensä. se nähtävästi oli hänet ohjannut tähän samaan junaan, mutta pääasia oli vain, että hän oli siellä, ja nyt täytyi kaikin mokomin estää Mr. Foggia näkemästä tuota vihollistansa. Junan lähtiessä liikkeelle oli Mr. Fogg nukuksissa ja MRS Auda kiiruhti ilmoittamaan Fixille ja Paspartuulle mitä oli nähnyt. Vai on tämä proktor junalla myöskin? Sanoi Fix. Olkaa rauhassa, rouva. Ennen kuin minä päästän hänet tuon pah. Mr. Foggin kimppuun, niin saa hän tekemistä minun kanssani. Minuapa hän luullakseni pahimmin loukkasi. Kyllä minäkin, sanoi Paspartuu, kyllä minäkin miehen korjaan, olkoon hän vaikka Everstien Eversti. Monsieur Fix, sanoi MRS Auda, Mr. Fogg ei suinkaan salli kenenkään kostaa puolestansa. Hän lupasi tulla jälleen Amerikkaan kohdatakseen tuota pahanilkistä, ja sen hän kyllä tekee. Mutta jos hän nyt näkee hänet täällä, niin kaksintaistelu on valmis, ja se saattaa päättyä surkeasti hän ei siis millään ehdolla saa nähdä häntä. Te olette oikeassa, madam, vastasi Fix. Taistelu voisi saattaa kaikki hunningolle. Niin voittajana kuin voitettunakin tulisi Mr. Fogg viivytetyksi ja... Niin, lisäsi paspartu, se olisi samaa kuin jos suoraa päätä pistettäisiin 20 000 puntaa reformklubilaisten kouraan. Neljän päivän perästä olemme New Yorkissa jos vain isäntäni kestäisi nämä neljä päivää vaunussa, niin ehkä ei hän sitten joutuisikaan näkemään silmästä silmään tuota helkkarin amerikkalaista. Niin kyllä me saamme estetyksi. Puhe keskeytyi. Mr. Fogg oli herännyt ja katseli nyt maisemaa vaunun akkunasta, jota lumi pieksi. Kotvasen kuluttua paspartuu kysäisi hyvin hiljaa fiksiltä, niin ettei isäntä eikä MRS audakkaan voinut kuulla. Aiotteko tosiaankin tapella hänen edestänsä? Aion kyllä, minä koetan kaikin mokomin saada Mr. Foggin hengissä Eurooppaan, sanoi salapoliisi äänellä, joka osoitti järkähtämätöntä tahtoa. Paspartuu tunsi kylmiä väreitä selässänsä, mutta vakaumus isännästään ei hänessä kumminkaan muuttunut. Mutta miten saataisiin Mr. Fogg pidätetyksi vaunussa, jotteivät hän ja Eversti pääsisi kohtaamaan toisiansa? Vaikeata ei tuon pitäisi olla, koska herra Foggilla ei muutenkaan ollut tapana liikkua, ja koska hän ei ollut uteliaskaan. Fix luuli keksineensä keinon, sillä vähän ajan perästä hän virkkoi Phileas Foggille. Ikävästi kuluu aika rautatiellä. Ikävästi kyllä, mutta kuluuhan se, vastasi kentlemanni. Laivalla kulkiessanne, jatkoi Fix, oli teillä tapana pelata vistiä. Niin, mutta täällä se ei käy laatuun. Minulla ei ole kortteja eikä pelikumppanejakaan. Kortteja kyllä saa ostaa täältä. Niitä on kaupan jokaisella rautatiellä Amerikassa. Ja mitä kumppaneihin tulee, niin kenties madam. Varsin kernaasti vastasi nuori rouva, kyllä minä osaan pelata vistiä. Vistin pelaaminen on yksi englantilaisen kasvatuksen osia. Minä puolestani luulisin myös osaavani sitä jotenkin hyvin, sanoi Fix. Saatammehan ruveta pelaamaan kolmisin. Jos teitä huvittaa, Monsieur, vastasi herra Phileas Fogg ihastuneena, kun sai rautatielläkin pelata lempipeliänsä. Paspartu lähetettiin hakemaan Stevartia ja palasi pian tuoden muassaan kaksi korttipakkaa, jettonit ja veralla katetun pöydän. Muuta ei puuttunut. Peli alkoi. MRS Auda oli niin taitava Vistin pelaaja, että itse Phileas Fogg sanoi hänelle mielistelylauseen. Poliisimies puolestaan pelasi hänkin taitavasti. Kello 11 oli juna saapunut Valtamerten on kohdalle. Nyt oltiin Passe-Bridgerissä 7524 jalkaa ylempänä merenpintaa eräällä Kalliovuorten korkeimmista paikoista. Vielä pari tuhatta peninkulmaa, niin juna saapuu noille suunnattoman lakeille kentille, joita kestää hamaan Atlanttiin saakka, ja jotka ovat ihan omiansa rautateiden rakennuksille. Maan ruvetessa alenemaan itää kohti huomattiin jo noot Platenin lisäjokia. Pohjoisessa ja idässä reuna eli näköalaa ääretön, puolipyörän muotoinen seinä, joka on pohjoisosa kalliovuoria. Tämän ja rautatien välillä näkyi avaroita, runsasvetisiä kenttiä. Rautatiestä oikealla näkyivät ensimmäiset pengerrykset sitä vuoristoa, joka etelää kohti kohoili aina arkansas virran, missuurin suuren alkuhaaran lähteille saakka. Kello 12 ja yksi välillä näkivät matkustajat vilaukselta hallekin linnan. Muutamain tuntien kuluttua oli kulku kalliovuoristossa loppunut. Toivottiin, ettei enää mikään onnettomuus kohtaa näissä hankalissa paikoissa. Luntakaan ei enää satanut. Rupesi pakastamaan. Isoja lintuja pyrähteli lentoon, säikähtäneinä junan kolinaa. Kentällä ei näkynyt ainoatakaan hirveä, sutta tai karhua. Siinä oli erämaa koko kolkkoudessaan. Upean aamiaisen jälkeen, joka oli katettu vaunuun, olivat ystävämme ryhtymäisillään loppumat omaan vistiinsä, mutta samassa kuului kovia vihellyksiä. Juna pysähtyi. Paspartu pilkisti akkunasta, mutta ei voinut nähdä, mikä este nyt oli tullut eteen. Asemaa ei ollut lähelläkään. MRS Auda ja Fix rupesivat pelkäämään jo, että herra Fogg yrittäisi lähtemään ulos mutta hän vain virkkoi palvelijalleen. Menkääs katsomaan. Paspartuu riensi ulos. Noin neljäkymmentä matkustajaa niiden joukossa Eversti Stamp Proctor oli astunut vaunuista. Juna oli pysähtynyt punaisen signaalin takia. Kuljettaja ja kondukteeri olivat astuneet maahan ja juttelivat vilkkaasti erään ratavartian kanssa, jonka seuraavan medisin Bovin aseman päällikkö oli lähettänyt junaa vastaan. Matkustajat olivat astuneet heidän luoksensa ja juttelivat myöskin niiden joukossa Eversti Proktor, kiljuen ja viuhtoen. Paspartuu liittyi joukkoon hänkin ja kuuli ratavartian sanovan. Tässä ei auta mikään. Siltamedisin Medisin bovin lähellä on laskeutunut eikä voi kannattaa junaa. Puheena oleva silta oli vitjasilta erään kosken yli peninkulman päässä siitä, mihin juna oli pysähtynyt. Ratavartijan puheen mukaan silta oli aivan hajoamaisillaan, useat vitjat olivat katkenneet, ja niin ollen oli mahdoton yrittääkään sillalle. Hän ei siis liioitellut sanoessaan, ettei sillan ylitse voi päästä ja kun kerran amerikkalainen tekee poikkeuksen maailmanmainiosta huolettomuudestaan ja pukeutuu varovaisuuden vaippaan, niin olisi sulaa hulluutta ruveta vastustelemaan. Paspartuu uskaltamatta mennä ilmoittamaan isännälleen tätä, kuunteli hammasta purren, liikahtamatonna kuin suolapatsas. Vai niin, kiljaisistan Proctor, vai ei tästä tämän pitemmälle päästä? Vai tähän sitä vaan jäädäänkin lumikinukseen? Herra Eversti vastasi konduktööri sähkösanomalla on omahan pysäyspaikasta pyydetty toinen juna, mutta luultavasti se ei saavu Medisin boviin ennen kello kuutta. Kuutta! Parkaisi paspartuu. Niin kyllä, jatkoi konduktööri ja se aika kuluu kyllä ennen kuin olemme päässeet jalkaisin asemalle. Mutta sinnehän ei ole kuin peninkulma, huomautti joku. Aivan niin, mutta se on virran toisella puolella. No pääsee hän toki virran poikki veneellä. Kysäisi Eversti. Mahdotonta. Virta on paisunut sateesta, se kuohuilee kovana koskena, ja meidän täytyy tehdä kymmenen peninkulman kierros, ennen kuin pääsemme kaalaamolle. Eversti kirosi karkeasti, hän kirosi yhtiöt ja konduktöörit, ja paspartuu oli vähällä yhtyä samaan virteen tässä nyt oli semmoinen este, jota kaikki hänen isäntänsä setelit eivät voi poistaa. Tyytymättömyys oli matkustajissa yleinen, sillä paitsi viivytystä täytyi heidän kulkea jokunen 15 peninkulmaa lumessa. Kovasti he melusivatkin, heidän huutonsa ja pauhunsa olisi varmaankin vetänyt Phileas Foggin huomion puoleensa, jollei tämä olisi ollut niin kovin kiintynyt peliinsä mutta täytyi hän paspartuun viimeinkin mennä ilmoittamaan isännälleen, kuinka asiat olivat. Hän kääntyikin jo pää nuukallaan vaunua kohti, kun samalla kuljettaja, oikea jankee, nimeltä Forster, huusi kovalla äänellä. Hyvät herrat, olisi tässä kenties keino millä päästä yli. Sillanko yli? Kysyi joku. Sillan. Ja tällä junalla. Kysäisi Eversti. Tällä junalla. Paspartuu oli pysähtynyt valmiina nielaisemaan jokaisen sanan kuljettajan suusta. Mutta siltahan on hajoamaisillaan, huomautti konduktööri. Mitä sillä on väliä? Vastasi Forster. Kun päästän kaikki höyryt liikkeelle, niin luulenpa tosiaankin, että päästään ylitse. Tonttuja kans. Sanoi paspartuu. Muutamat suostuivat heti paikalla. Varsinkin oli Everstin mielissään ehdotuksesta, sillä tuon rajupään mielestä se olisi hyvinkin mahdollinen yritys. Hän tiesi kertoa muutamain insinöörien aikoneen panna junat kulkemaan virtain ylitse suoraa päätä, ilman siltoja, laskien junat mahdollisimman suurta vauhtia ja niin edelleen. Lopulta kaikki suostuivat kuljettajan ehdotukseen. Meillä on 50 mahdollisuutta ylitse päästäksemme, arveli yksi. 60, sanoi toinen. 80, 90 mahdollisuutta sadasta. Paspartuu oli ymmällä. Hänenkin mielestänsä olisi tosin ollut koettaminen kaikkia keinoja, mutta tämä yritys näytti hänestä kumminkin hieman liiaksikin amerikkalaiselta. Mutta arveli hän, onpa vielä keino, jota sopisi koettaa, ja sitä ei kukaan ole huomannut. Kuulkaas, virkkoi hän eräälle herralle, kuljettajan ehdotus on sentään vähän liian uskallettua, mutta. 80 mahdollisuutta, vastasi toinen ja käänsi hänelle selkänsä. Kyllähän minä sen tiedän, sanoi Partuu kääntyen toiseen herraan, mutta jos vähän ajatellaan. Nyt ei ajatella mitään, sillä siitä ei lähde mitään, vastasi amerikkalainen olkapäitään kohauttaen, kuljettajahan takaa sen, että pääsemme ylitse. Kyllä kai se niinkin on, jatkoi Paspartuu, kyllähän sitä ylitse päästään, mutta eiköhän olisi ollut viisaampaa. Mitä? Viisaampaa? Ärjäisi Eversti Proctor, joka suuttui moisesta sanasta. Mahdollisimman suuri nopeus, ettekö kuullut? Ymmärrättekö? Suurin nopeus. Hä? Kyllä minä tiedän ja ymmärrän vallan hyvin, vakuutteli Paspartuu, joka ei saanut sanottavaansa sanotuksi. Mutta olisihan, jos ei juuri viisaampaa, koska tuo sana teitä suututtaa, niin ainakin luonnollisempaa, että. Mitenkä? Kuka? Mitä hän tuolla luonnollisemmalla tarkoittaa? Huudettiin joka haaralta. Paspartuu-parka ei tiennyt, miten saada suun vuoroa. Te pelkäätte kai vai mitä? kysyi Eversti Proktor. Minäkö pelkäisin? huudahti Paspartuu. Saattepa nähdä, että ranskalainen osaa olla yhtä hyvä amerikkalainen kuin tekin. Vaunuihin, vaunuihin! huusi konduktööri. Mennään vaan vaunuihin, virkkoi ja pian mennäänkin, mutta kukaan ei voi estää minua arvelemasta sitä, että parasta olisi ollut päästää ihmiset ensin kulkemaan sillan yli ja sitten vasta hujauttaa junalla perästä. Mutta tätä ymmärtäväistä puhetta ei kukaan ottanut korviinsakaan, eikä kukaan olisi myöntänyt sitä oikeaksi. Matkustajat olivat jälleen nousseet vaunuihinsa. Paspartuu kävi sijallensa, sanaakaan sanomatta. Pelaajat olivat kokonaan vaipuneet peliinsä. Veturi vihelsi kimeästi. Kuljettaja peräytti junaa peninkulman verran, niin kuin peräytyy urheilija saadakseen vauhtia hypyllensä. Nyt kuului taas vihellys, juna läksi eteenpäin yhä suuremmalla nopeudella, pian oli sen kulku kauhistavan pikaista... Kuului vain pelkkää jymyä, männät löivät 20 kertaa sekunnissa, pyörissä rasva kihisi ja savusi. Tuntui, jos niin saattaa sanoa, että juna, kulkien saranpenin kulman nopeudella tunnissa, ei painanut rataa ollenkaan. Nopeus poisti painon. Ja yli päästiin salaman nopeudella. Sillasta näkyi tuskin vilaustakaan. Juna, niin sanoaksemme, hyppäsi rannalta toiselle, eikä kuljettaja saanut sitä pysähtymään ennen kuin vasta viisi peninkulmaa tuolla puolen asemaa. Mutta tuskin oli juna ennättänyt toiselle rannalle, kun silta romahti kuohuvaan boviin. Luku 29, semmoista, mitä ei voi tapahtua muualla kuin Yhdysvaltain rautateillä. Samana iltana jatkoi juna matkaansa esteettömästi, kiiti Fort Saudersin ohi, karautti Cheyennen solan kautta ja saapui Evans solalle. Nyt oli juna radan korkeimmalla kohdalla, nimittäin 8091, jalkaa ylempänä merenpintaa. Nyt lähdettiin laskemaan Atlanttia kohti luonnon tasoittamia äärettömiä niittykenttiä myöten. Täällä poikkeaa Grand Trunkista emäradasta Haararata Denver Cityin, Coloradon etevintään kaupunkiin. Tämä tieno on rikas kulta- ja hopeakaivoksista, ja väestön luku nouseekin siellä jo päälle 50 000. Tähän saakka oli kolmessa päivässä ja kolmessa yössä kuljettu San Franciscosta yhteensä 1382 peninkulmaa. Neljä päivää ja neljä yötä kestää kulkua vielä ennen kuin New Yorkiin päästään. Yöllä kulki juna Valbahin ohitse. Lodgepole virta juoksee samaan suuntaan kuin rautatiekin, seuraten Wyomingin ja Koloraadon valtioiden välistä rajaa. Kello 11 tultiin Nebraskaan, kuljettiin läheltä Sedvikkiä ja saavuttiin Julesburgin kohdalla Platterivö joen eteläiselle haaralle. Tässä paikassa oli Pacific-rautatie vihitty 23. lokakuuta 1867. Sen pääinsinöörinä oli ollut kenraali J.M. Dodge. Siellä olivat pysähtyneet veturit tuoden mukanaan yhdeksän vaunua täynnä vieraita, joiden joukossa varapresidenttiän Thomas Sadas Durant, siellä oli eläköönhuutoja kaikunut, siellä siuks ja pavnie indiaanit olivat pitäneet leikkisotaa, siellä oli paukkunut ja remahdellut leikkitulituksia, ja siellä oli väliaikaisesta kirjapainosta ilmestynyt ensimmäinen numero sanomalehteä, Reivei Pioneer. Näin oli viihitty tämä uusi rautatie valistuksen ja sivistyksen kannattajaksi, sen tuli, rakennettuna korpien kautta, yhdistää toisiinsa kaupunkeja, joita ei vielä ollutkaan. Veturin vihellykset, mahtavammat Amfionin lyyraa, olivat pian loihtivat ne esiin Amerikan maasta. Kello kahdeksan aamulla oli kuljettu McPhersonin linnan ohitse. Omahaan oli siitä 357 peninkulmaa. Rata mutkitteli Platte Riverin eteläisen haaran mukaan. Kello yhdeksän saavuttiin melkoiseen Nootplatten kaupunkiin. Tämä on kahden joen kulmauksessa, jotka nyt yhtyvät yhdeksi virraksi ja laskevat Missouriin, vähän yläpuolella omahan. Näin oli kuljettu sadan ensimmäisen puolipäiväpiirin poikki. Mr. Fogg oli jälleen istunut kumppaneinensa korttipöytään. Kukaan ei valittanut matkaa pitkälliseksi, ei sekään, joka tappiolle oli joutunut. Fix oli alussa voittanut muutamia kuineoita ja oli nyt menettämäisillään ne jälleen, mutta yhtä innostuneelta hän näytti kuin Mr. Foggin. Sanomaton onni suosi tänään tätä Gentlemannia. Valtteja ja honöörejä hänellä oli käsi täynnä. Hän oli päättänyt rohkean iskun ja oli jo lyödä ulos pataa kun äkkiä eräs ääni sohvan takaa virkkoi. Ruutuapa minä löisin. Pelaajat katsahtivat ylös, Eversti Stamp Proctor seisoi heidän lähellään. Stamp Proctor ja Phileas Fogg tunsivat paikalla toisensa. Ahaa, herra englantilainen! Huudahti Eversti. Tekö tässä aiotte lyödä pataa? ja lyön kanssa, sanoi Phileas Fogg tyynesti ja heitti patakympin pöydälle. Mutta teidän pitää lyödä ruutua, sanoi Eversti äreästi. Hän ojensi kättään lyötyyn korttiin ja sanoi. Ette te ymmärrä tätä peliä. Kenties olen taitavampi jossakin muussa, sanoi Phileas Fogg nousten seisomaan. Sopii koettaa John Bullin poika, sanoi hävytön sotilas. MRS Auda Kalpeni. Hän tarttui Mr. Foggia käsivarteen, mutta tämä siirsi hänet hellästi sivulle. Paspartu oli karkaamaisillansa amerikkalaisen kimppuun, joka mitä röyhkeimmillä silmäyksillä katseli hänen isäntäänsä. Fix oli noussut myöskin ja astui eversti Proctorin eteen. Te unohdatte, sanoi hän, että teillä on juuri minun kanssani tekemistä, minua te olette loukannut, jopa lyönytkin. Monsieur Fix virkkoi Phileas Fogg, suokaa anteeksi, mutta tämä asia koskee minua yksistäni. Sanoessaan tekeväni väärin, kun löin pataa, on eversti toistamiseen loukannut minua, ja siitä vaadin hyvitystä. Milloin vain tahdotte ja missä vain suvaitsette, vastasi amerikkalainen, ja millä aseilla vain mielenne tekee. MRS Auda oli turhaan koetellut pidättää Mr. Foggia. Fix koetti sekaantua riitaan, mutta turhaan. Paspartuu tahtoi jo heittää Everstin ovesta pellolle, mutta isännän viittaus pidätti hänet. Phileas Fogg astui vaunusta ulos sivukäytävälle, amerikkalainen seurasi häntä. Monsieur sanoi Fogg vihamiehellensä, minulla on kova kiire, minun täytyy rientää Eurooppaan, ja viivytys tekisi mulle paljon haittaa. Mitä se minuun koskee? kysyi Eversti. Monsieur jatkoi herra Fogg kohtauksemme jälkeen San Franciscossa päätin tulla takaisin Amerikkaan hakemaan teitä, saatuani ensin asiani Euroopassa kuntoon. Niin vainen. Tahdotteko kohdata minua kuuden kuukauden kuluttua? Miksei kuuden vuoden? Minä sanon kuuden kuukauden, vastasi Mr. Fogg, minä olen täsmälleen tuleva määrätylle kohtauspaikalle. Verukkeita vain! Sanoi Stamp Proctor. Nyt heti tahi ei milloinkaan. Olkoon menneeksi! Vastasi herra Fogg, New Yorkiinko teillä on matka? Ei. Chicagoon? Ei. Omahaan? Mitä se teitä liikuttaa? Tiedättekö, missä on Plum Creek? En vastasi Mr. Fogg. — Se on seuraava asema. Tunnin kuluttua tulee juna sinne ja viipyy siellä kymmenen minuuttia, ja kymmenessä minuutissa ennättää kyllä vaihtaa muutamia revolverin laukauksia. — Hyvä, vastasi Mr. Fogg. Minä pysähdyn Plumkriikiin. — Ja sinne te jäättekin, sanoi amerikkalainen verrattomalla julkeudella. — Kuka sen tietää, monsieur, sanoi Mr. Fogg ja palasi vaunuunsa kylmäverisenä kuin ennenkin. Siellä hän koetti rauhoittaa MRS Audaa sanoen, etteivät tuommoiset kerskaajat ole vaarallisia. Sitten hän pyysi fiksiä vieraaksi mieheksi taisteluunsa amerikkalaista vastaan. Fix ei voinut kieltää ja sen jälkeen Phileas Fogg istahti jatkamaan peliänsä ja löi pataa typi tyynenä. Kello 11 vihelsi veturi merkiksi, että tullaan Plum asemalle. Herra Fogg astui fiksin kanssa ulos vaunusta sivukäytävälle. Paspartuu kulki perässä kantain kahta revolveria. MRS Auda oli jäänyt vaunuun kalmankalpeana. Avautuipa toisenkin vaunun ovi ja sivukäytävälle astui Eversti Proctor, mukanaan vierasmies, samanlainen jankee kuin hän itsekin. Taistelukumppanit aikoivat hypätä maahan, mutta konduktööri juoksi heidän luokseen huutain ei tässä saa astua vaunuista. Miksei? Kysäisi Eversti. Olemme myöhästyneet 20 minuuttia ja sen vuoksi juna ei pysähdy tähän. Mutta minunpa pitää tapella tämän herran kanssa. Ikävä juttu, sanoi konduktööri, mutta me lähdemme heti. Kello soi jo. Kello soikin ja juna läksi heti kohta liikkeelle. — Mieleni on oikein paha, sanoi kondukteeri. Olisin kernaasti tahtonut olla teille hyödyksi. Mutta koska ette saaneet aikaa tapella täällä, niin miksette voi tehdä sitä matkalla. Tokkohan tämä herra siihen suostuu. Virkkoi Eversti ivallisesti. — Suostun kyllä, vastasi Phileas Fogg. No nyt sitä ollaan Amerikassa, ihan varmaan, sanoi Paspartuu, ja kondukteeri on oikea gentlemanni, sitä parasta sorttia. Hän seurasi isäntäänsä. Vihamiehet sekundantteinensa kulkivat kondukteerin perässä vaunusta toiseen, kunnes tulivat perimmäiseen. Siinä istui kymmenkunta henkeä. Kondukteeri pyysi heitä lähtemään silmänräpäykseksi ulos, sillä tässä muka oli kahdella herralla kunniariita ratkaistavana. Matkustajat sanoivat olevansa ihastuksissaan, kun voivat siten tehdä pienen palveluksen kahdelle gentlemanille ja menivät heti sivukäytävälle. Vaunu, noin 50 jalkaa pitkä, oli erittäin sovelia tänlaatuisiin asioihin. Vihamiesten sopi kulkea toisiansa vastaan sohvain välitse ja ampua toisiaan oikein ehdoltansa. Kaksintaistelu ei olisi voinut koskaan olla paremmin järjestetty kuin nyt. Mr. Fogg ja Eversti Proctor, kumpikin varustettuna kahdella kuusi piippuisella revolverilla, astuivat vaunuun. Vieraat miehet jäivät ulkopuolelle ja lukitsivat oven. Kun veturi ensi kerran viheltää, silloin alkaa ampuminen ja kahden minuutin kuluttua tuodaan vaunusta ulos, mitä näistä kahdesta kentlemannista silloin on jäljellä. Tuohan oli mitä yksinkertaisin asia, jopa niinkin yksinkertainen, että fiksillä ja paspartuulla oli sydän haljeta levottomuudesta. Odotettiin vain vihellystä. Äkkiäpä kuului hirveitä huutoja, kuului laukauksiakin, ei kumminkaan taistelijain vaunusta, vaan päinvastoin junan etupäästä. Ne tulivat yhä lähemmäksi junan perää ja kauheata parkumista kuului vaunuista. Eversti Proctor ja Phileas Fogg syöksyivät ulos vaunusta revolverit käsissä ja riensivät sinne päin, mistä kovin melu ja ampuminen kuului. He olivat ymmärtäneet, että siuks-indiaanit olivat hyökänneet junan kimppuun. Tämä ei ollut ensi kertaa, useasti ennenkin olivat nuo rohkeat korvenpojat pysäytelleet junia. Tapansa mukaan oli heitä noin satakunta miestä junan kulkiessa hypännyt sivukäytävälle ja kiivennyt siitä vaunujen päälle, aivan kuin klovnit täyttä laukkaa juoksevan hevosen selkään. He olivat pyssyillä varustettuja. Heidän laukauksensa vastasivat matkustajat, joilla oli melkein kaikilla aseita, revolvereilla. Ensi työkseen olivat indiaanit hyökänneet veturiin ja lyöneet nuijillaan kuljettajan ja lämmittäjän puolikuolleiksi. Muuan ruhtinas koetti pysäyttää junaa, mutta ymmärtämättömänä käänsi regulaattoria väärään puoleen, päästään päinvastoin kaikki höyryt liikkeelle, niin että veturi läksi kulkemaan hirveätä vauhtia. Sillä välin olivat indiaanit tunkeutuneet vaunuihin, joissa he juoksentelivat kuin hullut apinat sohvia myöten, täpellen matkustajien kanssa ja heitellen heidän kapineitaan ulos vaunun akkunoista. Laukaukset ja huudot eivät tauonneet matkustajat jatkoivat urhoollista puolustustansa. Muutamat vaunut olivat ihan kuin piiritettyjä linnoja, joita höyry kuljetti eteenpäin satapeninkulman nopeudella tunnissa. MRS Auda oli alusta saakka käyttäytynyt urjaasti. Revolveri kädessä hän puolusti itseään urhoollisesti, ampuen akkunaan, niin pian kuin huomasi korvenpojan pilkistävän siitä sisään. Parikymmentä indiaania oli saanut kuolettavan haavan ja pudonnut alas radalle, jossa musertuivat kuin madot vaunun alle. Monta matkustajaakin, pahasti haavoitettuina luodeilla tahi makasi siellä täällä sohvilla. Taistelua oli jo kestänyt kymmenen minuuttia. Voiton täytyi kallistua indiaanien puolelle, jollei junaa saataisi pysähtymään. Pysäyspaikka Kearnin linnan luona oli enää kolmen virstan päässä. Mutta siitä eteenpäin ovat indiaanit alueen herroja hamaan seuraavaan asemaan. Kondukteeri taisteli Mr. Foggin vieressä, mutta pyssyn luoti kaasi hänet vihdoin vaunun lattialle. Kaatuessaan hän huusi. — Ne olemme hukassa, jollei junaa saada pysähtymään viiden minuutin kuluessa. Se pysäytetään sanoi Phileas Fogg ja yritti mennä ulos vaunusta. Olkaa paikoillanne. Huusi Paspartuu, kyllä minä pidän asiasta huolen. Phileas Fogg ei ennättänyt pidättää uljasta poikaa, joka avasi oven ja kenenkään huomaamatta pujahti vaunun alle. Taistelun raivotessa ja kuulain vinkuessa yläpuolella ryömi ja kiipeili Paspartuu yhä eteenpäin vaunujen alitse, hän oli norja ja notkea klovni jälleen. Kukaan ei häntä nähnyt, kukaan ei olisi voinut nähdäkään häntä. Riippuen toisesta kädestänsä tavaravaunun ja tenderin välillä hän irroitti varavitjat, mutta hänen ei olisi milloinkaan onnistunut ruuvata auki kytkykampia, ellei veturin teräys olisi heilauttanut sitä, jolloin juna irtaantui ja hiljeni vauhdissaan, mutta veturi riensi yksinään eteenpäin vielä kamalammalla nopeudella. Juna kulki vielä muutamia minuutteja, jarrut kierrettiin kiinni, ja juna seisahtui viimein sadan askeleen päähän Kearnin pysäyspaikasta. Kuultuaan laukauksia oli sotamiehiä linnasta lähtenyt junaa vastaan. Tätä indiaanit eivät olleet osanneet odottaakaan ja pötkivät sen vuoksi tiehensä, ennen kuin juna oli aivan kokonaan pysähtynytkään mutta kun matkustajia nyt huudettiin esiin nimiltä laiturilla, huomattiin, että monta oli poissa, niiden joukossa tuo uljas ranskalainenkin, jonka uhrautuminen oli pelastanut heidät. Luku 30, Phileas Fogg ei tee muuta kuin velvollisuutensa. Kolme matkustajaa oli poissa, niiden joukossa paspartuu. Oliko heidät ammuttu kuoliaiksi? Olivatko indiaanit ottaneet heidät vangiksi? sitä ei varmaan voinut vielä sanoa. Haavoitettuja oli hyvin monta, kuolettavaa haavaa ei ollut saanut yksikään. Kovasti haavoitettujen joukossa oli myös Eversti Stamp Proctor. Hän oli uljaasti taistellessaan saanut luodin vatsaansa ja vietiin asemahuoneeseen niiden kanssa, joille lääkärin apu oli välttämättömästi tarpeen. MRS-audalle ei ollut tapahtunut mitään vahinkoa. Phileas Fogg, joka ei suinkaan ollut säästänyt itseänsä, ei ollut saanut pienintä naarmuakaan. Fix oli saanut vähäisen haavan käsivarteensa. Mutta Paspartu oli poissa ja nuori rouva itki katkerasti. Kaikki olivat astuneet ulos. Vaunuissa, jopa pyörissäkin näkyi kaikkialla verta. Viimeiset indiaanit näkyivät kadonneen etelään, Republican Riveria kohti. Mr. Fogg seisoi laiturilla liikahtamatta, kädet ristissä rinnalla. Hän oli tekemäisillään ratkaisevaa päätöstä. MRS Auda seisoi hänen vieressään sanaakaan sanomatta. Mr. Fogg ymmärsi hänen katseensa. Jos hänen palvelijansa oli joutunut vangiksi, eikö hänen tulisi kaikin mokomin koettaa pelastaa häntä indiaanien kynsistä? Minä olen löytävä hänet hengissä tai kuolleena, sanoi hän MRS Audalle. Nuori rouva puristi ystävänsä kättä ja kasteli sen kyynelillään. Hengissä! lisäsi Mr. Fogg, mutta me emme saa hetkiäkään kadottaa. Tämä päätös osoitti Fileas Foggin tahtovan uhrautua kokonaan. Hän julisti oman perikatonsa. Yhden päivän viivytys, silloin hän ei ennätäkään New Yorkista lähtevälle laivalle. Veto on silloin auttamattomasti menetetty. Mutta ajatellessaan, se on minun velvollisuuteni, hän ei epäilyt hetkiäkään. linnan päällikkö oli tullut asemahuoneelle. Sotamiehet, noin sata miestä, olivat valmiina siltä varalta, että indiaanit tekisivät ryntäyksen asemahuonetta vastaan. Kapteeni, sanoi Phileas Fogg päällikölle, kolme matkustajaa on poissa. Kuollutko? Kysyi päällikkö. Kuollut tai vankeina, vastasi Mr. Fogg. Tässä on epätietoisuus, joka on saatava selville. Aiotteko lähteä ajamaan Indiaania takaa? Asia ei ole leikintekoa, sanoi päällikkö. Indiaanit saattavat paeta hamaan arkansasiin asti, enkä minä saata jättää tyhjäksi linnaa, joka on minun huostaani uskottu. Herra kapteeni, asia koskee kolmen ihmisen henkeä. Niin kyllä, mutta en minä saata panna alttiiksi viidenkymmenen ihmisen henkeä kolmen pelastamiseksi. En tiedä saatatteko vai ette, mutta se on velvollisuutenne. Tässä ei saa kukaan ruveta määräilemään minulle velvollisuuksia. Vai niin, sanoi herra Fog kylmästi. Sitten lähden yksinäni. Kuinka, herra huudahti Fix, aiotteko lähteä yksinänne ajamaan indiaaneja takaa? Pitäisikö minun sitten jättää onnensa nojaan tuo mies Parka, jota kaikkien vielä elossa olevain tulee kiittää hengestänsä? Ei. Minä lähden. Ette saa mennä yksinänne, sanoi päällikkö liikutettuna ette saa mennä yksinänne, te hyvä sydäminen mies. 30 vapaaehtoista onko teidän joukossanne? Hän lisäsi kääntyen sotamiehiinsä. Koko komppania astui esiin. Päällikkö valitsi niistä 30 uljainta poikaa, joiden etunenään asettui muuan vanha kersantti. Kiitos, kapteeni, sanoi Phileas Fogg. Sallittehan minun tulla mukaanne kysyi Fix. Turkaa jos tahdotte, vastasi Phileas Fogg, mutta tekisitte minulle suuren palveluksen, jos jäisitte MRS-audan luokse. Jos minulle sattuisi joku onnettomuus, niin. Fix kalpeni äkkiä. Nytkö hänen pitäisi erota miehestä, jota oli seurannut niin sitkeästi? Pitäisikö hänet nyt päästää noin suoraa päätä korpeen? Fix katseli tarkasti kentlemannia, mutta kuinka lienee ollutkaan hänen entisen vakaumuksensa laita, hänen täytyi laskea silmänsä maahan nähdessään tuon tyynen, uljaan katsannon. — Minä jään, sanoi hän. Mr. Fogg puristi sitten nuoren rouvan kättä, antoi hänen huostaansa kalliin matkalaukkunsa ja läksi sotamiesten luokse. Ennen kuin liikkeelle lähdettiin, sanoi hän sotilaille. Tuhat puntaa, pojat, teille, jos saamme vangit pelastetuiksi. Kello oli nyt vähän yli 12. MRS Auda oli mennyt asemahuoneeseen ja istui siellä yksinään, ajatellen vain Fileas Foggia, tuota niin jaloa ja suoraa, levollista ja uljasta miestä. Mr. Fogg oli pannut alttiiksi omaisuutensa ja nyt uskalsi henkensäkin, ilman vähintäkään empimistä, pelkästä velvollisuudesta, pitkittä puheitta. Phileas Fogg oli hänen silmissään sankari. Fix ei ajatellut samalla tapaa, hän ei voinut voittaa levottomuuttansa. Hän käveli kiihkeänä asemasillalla. Hetken perästä hän kumminkin rauhoittui jälleen. Foggin lähdettyä hän huomasi, kuinka tuhmaa oli ollut laskea hänet menemään. Nyt hän siis oli päästänyt hänet käsistänsä. Fix torui ja moitti itseään, hän kohteli itseänsä kuin pääkaupungin poliisitirehtööri, joka ripittää poliisimiestä, kun tämä on tehnyt suuren tuhmuuden. Oli minua vaan koko pöllö, arveli hän. Paspartuu kaiketi oli sanonut hänelle, kuka minä olen. Ja nyt hän on mennyt tiehensä eikä palaja enää. Mistä mä hänet nyt saan kiinni? mutta mitenkä saatoinkaan olla niin ajattelematon, minä, fix, jolla on vangitsemiskäsky taskussa. Sanalla sanoen, minä olen tässi. Näin ajatteli salapoliisi. Hetket kuluivat kovin verkkaan. Hän ei tiennyt miten olla. Monasti hän yritti jo puhumaan MRS-audalle kaikki. Mutta hän ymmärsi, millä korvilla nuori rouva tuommoista puhetta kuuntelisi. Mitä ihmettä hänen tulisi tehdä? Fix oli jo vähällä lähteä laajoille lumikentille hakemaan Fileas Fokkia. Mahdollistahan olisi löytää hänet. Jäljet lumessa olivat vielä tuoreet, pian sataa uutta lunta ja jäljet katoavat. Nyt oli Fix ihan neuvotonna. Hänessä nousi vastustamaton halu jättää koko asia sikseen. Nyt hän ilmautuikin tilaisuus lähteä pois kearnin pysäyspaikalta. Noin kello kaksi jälkeen puolenpäivän, kun lunta oli ruvennut satamaan, kuului pitkiä vihellyksiä idästä. Kaukaa näkyi suuri esine, punainen valo edessään lähenevän asemahuonetta verkalleen. Rumiusvassa se näytti aaveenomaiselta. Idästä päin tuleva juna tuo ei voinut olla. Sähkösanomalla tilattu apu ei olisi vielä ennättänyt saapua tänne, ja San Franciscon matkustajajuna tulee vasta huomenna. Tian seikka selveni. Tämä veturi, joka nyt verkalleen läheni pysäyspaikkaa, kovasti viheltään, oli sama, joka taanoin oli päästetty junasta irti, ja joka oli yksinään kiitänyt eteenpäin hirveällä nopeudella puolikuoleen kuljettajan ja lämmittäjän kanssa. Se oli kulkenut useampia peninkulmia, mutta vähitellen oli tuli sammunut, saamatta uutta polttoainetta, höyryä ei enää syntynyt, vauhti oli vähennyt vähenemistään, ja vihdoin oli veturi pysähtynyt 20 peninkulmaa tuolla puolen kearnin aseman. Kuljettaja ja lämmittäjä eivät olleet kuolleet. He olivat olleet vain tainoksissa ja viimein toipuneet. Kuljettaja huomattuaan veturin pysähtyneen keskelle erämaata ilman vaunuja perässä, oli ymmärtänyt asian laidan. Miten veturi oli päässyt junasta irti, sitä hän tosin ei voinut käsittää, sen hän vain varmana piti, että juna oli jäänyt jonnekin jäljelle. Kuljettaja ei epäillyt mitä tehdä. Viisainta olisi jatkaa matkaa omahaan, vaarallista oli palata junan luo, jota indiaanit kenties ovat vielä ryöstämässä. Mutta ei auta. Hiiliä uuniin vaan ja höyry kiisi pian jälleen, ja niin oli veturi kello kaksi iltapuolella tullut takaisin Kearnin asemalle. Siitä nuo vihellykset olivat kuuluneet. Matkustajat ihastuivat nähtyään jälleen veturin junan päässä, nythän he taas pääsevät jatkamaan matkaa. MRS Auda meni kondukteerin luo. Aiotteko lähteä? kysyi hän. Tuossa paikassa, madam. Entäs vangit? Poloiset matkatoverimme. Minä en voi enää viivytellä, rouva, vastasi konduktööri, olemme muutenkin jo myöhästyneet kolme tuntia. Ja milloin tulee seuraava juna San Franciscosta? Huomisiltana, madam. Huomisiltana, silloin on jo liian myöhään. Teidän täytyy odottaa. Mahdotonta, vastasi kondukteeri. — Jos tahdotte lähteä mukaan, niin olkaa hyvä ja käykää vaunuun. Minä en lähde, sanoi nuori rouva. Fix oli kuullut tämän puheen. Muutama silmänräpäys sitten, jolloin ei ollut mahdollista päästä eteenpäin, oli hänen mielensä tehnyt lähteä kearneystä, mutta nyt. Kun juna oli valmiina lähtemään ja hänen olisi vain maksanut astua vaunuun, tunsi hän erinomaisen voiman pidättävän itseään. Laiturin lattia poltti hänen jalkapohjansa, eikä hän kumminkaan voinut irtaantua siitä. Sisällinen taistelu alkoi jälleen. Harmi siitä, että oli huonosti onnistunut, oli tukehduttaa hänet. Hän tahtoi taistella, kunnes pääsee voitolle. Sillä välin olivat matkustajat ja muutamat haavoitetut niiden joukossa myös Eversti Proctor, jonka tila oli sangen arveluttava, käyneet vaunuihin. Kuului kovaa kiinää tulikuumasta kattilasta ja höyryä puski ulos varaventtiileistä. Vetuli vihesi jälleen ja pian oli juna poistunut näkyvistä, sekoittain valkoista savuansa lumituiskuun. Fix oli jäänyt. Kului muutama tunti. Ilma oli paha, pakkanen kova. Fix istui liikkumatonna sohvalla asemahuoneessa. Olisi luullut hänen nukkuvan. MRS Auda, pahasta säästä huolimatta, tuli tuon tuostakin ulos huoneesta, joka oli jätetty hänen käytettäväkseen. Hän meni aina laiturin päähän. Hän koetti nähdä lumituiskun lävitse, hän olisi tahtonut repiä rikki tuon lumiverhon, hän kuunteli hengitystään pidättäen mutta ei mitään kuulunut. Kylmä pakotti hänet menemään sisään jälleen, mutta vähän ajan perästä hän uudestaan läksi laiturille ja jälleen turhaan. Tuli ilta. Pieni joukko ei ollut vielä palannut. Missähän se nyt oli? Olikohan se tavannut indiaanit? Oliko tappelu noussut vai olivatko he eksyneet ja harhailivat nyt sinne tänne pyryilmassa? Linnan päällikkö oli hyvin rauhaton, tahtomatta kumminkaan osoittaa sitä. Tuli yökin. Rumisade ei enää ollut niin sakea, mutta pakkanen kiihtyi. Pelottominkaan ei olisi saattanut kauhistumatta katsoa ulos tuohon kolkkoon yöhön. Kedoilla vallitsi syvä hiljaisuus, ei kuulunut edes linnun lentoakaan. Koko yön käveli Auda rouva synkissä ajatuksissa, sydän täynnä ahdistusta. Mielikuvitus vei hänet kauas tuonne äärettömille lakeuksille ja näytti siellä hänelle kauhuja ja hirmuja tuhansissa eri muodoissa. Mahdoton on kuvailla hänen tuskaansa. Fix istui entisellä paikallaan saamatta hänkään unta silmiinsä. Silloin tällöin oli joku astunut hänen luokseen, puhunutkin hänelle sanan ja toisen, mutta Fix oli vain äänetönnä viitanut kädellään. Niin kului yö. Raukeana kohosi aurinko usvaiselta taivaanrannalta. Nyt osasi kumminkin jo erottaa esineitä jonkun matkan päästä. Eteläänhän päin he olivat lähteneet, Phileas Fogg ja sotamiehet. Mutta etelästä ei näkynyt mitään. Kello oli nyt seitsemän aamulla. Linnan päällikkö ei tiennyt mitä tehdä tässä tuskallisessa tilassa. Lähettäisikö hän uuden osaston hakemaan edellistä? Panisiko hän jälleen miehiä alttiiksi epätietoiselle pelastusretkelle. Hän ei kumminkaan kauan epäillyt. Hän viittasi upseerin luokseen ja käski hänen tekemään tiedusteluretken etelää kohti, mutta samassa silmänräpäyksessä kuului pyssyn laukauksia. Oliko se merkki? Sotamiehet riensivät ulos linnasta ja huomasivat puolen peninkulman päässä pienen joukon, joka palasi takaisin hyvässä järjestyksessä. Mr. Fogg astui joukon etunenässä, ja hänen sivullaan kulki Paspartuu ja kaksi muuta matkustajaa, jotka oli pelastettu siuksien käsistä. Noin kymmenen peninkulmaa etelään Kearneystä oli heidän täytynyt taistella indiaaneja vastaan. Muutamia silmänräpäyksiä ennen joukon tuloa olivat paspartuu ja matkustajat ruvenneet tappelemaan vartioittensa kanssa, ja ranskalainen oli jo lyönyt tainoksiin kolme korpelaista, käyttämättä muita aseita kuin nyrkkejänsä. Samassa oli apujoukkokin ennättänyt paikalle. Kaikkia niin pelastajia kuin pelastettujakin tervehdittiin ilohuudoilla. Phileas Fogg jakoi sotamiehille lupaamansa palkinnon, ja sitä nähdessään paspartuu virkkoi. Teijakas! Kuinkahan kalliiksi minä viimein käynkään isännälleni? Fix ei puhunut sanaakaan, hän vain katseli Mr. Foggia, ja vaikeata varsin olisi ollut sanoa, mitkä tunteet hänessä nyt taistelivat. MRS Auda oli tarttunut Mr. Foggin käteen ja puristeli sitä, voimatta sanaakaan sanoa. Paspartuu oli heti asemahuoneelle tultuansa hakenut silmillänsä junaa. Hän oli luullut sen olevan valmiina lähtöön ja toivonut, että viivytys piankin saataisiin korvatuksi. Juna, juna, missä on juna? Huusi hän nyt. Lähtenyt, vastasi Fix. Ja milloin lähtee ensi juna? Kysyi Phileas Fogg. Tänä iltana vasta. Vai niin? Vastasi tyyni Kentlemanni. Luku 31, Fix harrastaa Ylen innokkaasti Phileas Foggin asioita. Phileas Fogg oli nyt myöhästynyt 12 tuntia. Paspartu, joka vasten tahtoansa oli ollut syynä siihen, oli aivan epätoivoissaan. Hän on varmaankin saattanut isäntänsä pelikatoon. Fix läheni nyt Mr. Foggia ja katsoi häntä suoraan silmiin. Onko siis teillä, Monsieur, tosiaankin kova kiire? Kysyi hän. Hyvin kova, vastasi Phileas Fogg. Te tahdotte siis olla New Yorkissa tämän kuun 11. päivä ennen kello 9 illalla, jolloin postilaiva lähtee sieltä Liverpooliin. Niin kyllä. Ja jollei tuo indiaanien hyökkäys olisi matkaanne viivyttänyt, niin olisitte tullut New Yorkiin tämän kuun 11. päivä aamupuolella, niinkö? Niin, melkein 12 tuntia ennen laivan lähtöä. Hyvä, te olette siis myöhästynyt 20 tuntia, erotus 20 ja 12 välillä on 8, siis kahdeksan tuntia täytyy ennättää edelle. Tahdotteko koettaa? Jalkaisinko? Kysyi herra Fob. Ei vaan reellä, vastasi Fix purjereellä. Muuan mies ehdotteli minulle taannoin sitä. Ehdottelijana oli sama mies, joka oli puhutellut salapoliisia viime yönä, ja jolle tämä vain oli viitannut kädellään. Phileas Fogg ei vastannut mitään, mutta kun Fix osoitti miestä, joka käveli laiturilla, astui Mr. Fogg hänen luokseen. Muutaman silmänräpäyksen perästä meni herra Fogg tuon miehen seurassa, joka oli amerikkalainen nimeltä Mudge, lähellä Kearnin linnaa olevaan vajaan. Siellä Mr. Fogg näki erään kummallisen kapineen, jonkinlaisen raamin, asetetun kahdelle hirrelle, jotka etupuolelta olivat taivuksissa ylöspäin, niin kuin reen jalakset. Tuommoiseen ajopeliin sopi istumaan viisi-kuusi henkeä. Etupuolella oli korkea masto, ja siinä suuren suuri purje. Mastosta, joka oli hyvin luja ja kiinnitetty rautalangoista kierrettyillä köysillä, läksi taaki, johon sai vetää ison taakipurjeen. Perällä oli ruori. Tämä oli niin sanottu jäävene. Talvella, kun ketoja kattaa iljennejää ja lumi hidastuttaa junain kulkua, käytetään näitä ajoneuvoja hyvällä menestyksellä asemain välillä. Niiden purjeet ovat tavattoman isot, vene ei niin suuria kestäisikään, ja myötätuulella ne kiitävät pitkin preerioita yhtä nopeasti, jopa nopeamminkin kuin pikajunat. Muutaman minuutin kuluttua Mr. Fogg oli tehnyt kaupat veneen isännän kanssa. Tuuli oli myötäinen, puhaltaen lännestä. Rumi oli kovettunut ja Mudge-laivuri sanoi muutamassa tunnissa päästävän omahan pysäyspaikalle. Sieltä lähtee junia vähän väliä Chicagoon ja New Yorkiin. Mahdollista siis olisi jälleen korvata menetetty aika. Tässä ei auttanut vitkasteleminen. Mr. Fogg, joka ei olisi tahtonut auda rouvan lähtevän tällaiselle matkalle pakkasessa, ehdotti, että hän jäisi paspartuun suojaan Kearnin pysäyspaikalle, josta tuo uskollinen palvelija sitten saattaisi hänet mukavammalla tavalla Eurooppaan. Mutta Auda rouva ei tahtonut luopua herra Fogkista, ja tämä oli paspartuulle mieleen. Hän ei olisi millään muotoa tahtonut jättää isäntänsä, varsinkaan, kun fiskin oli aikeessa lähteä Herra Fogkin kanssa. Mitä poliisimies tällöin ajatteli, on vaikea sanoa. Oliko Mr. Foggin palajaminen saanut hänen vakaumuksensa horjahtamaan, vai pitikö hän häntä vieläkin varkaana, joka kuljettuaan maailman ympäri luulee saavansa olla Englannissa turvassa? Kenties oli fiksin ajatus herra Foggista todellakin vähän muuttunut. Mutta velvollisuutensa hän kumminkin päätti tehdä ja jouduttaa palumatkaa Eurooppaan niin paljon kuin mahdollista. Kello kahdeksan oli jäävene valmiina lähtemään. Matkustajat asettuivat siihen vaippoihinsa kääriytyneinä, suunnattoman suuret purjeet vedettiin ylös, ja huimaa kyytiä riensi rekivene iljanetta myöten, kulkien 40 peninkulman nopeudella tunnissa. Kearneystä omahaan ei ole kuin 200 peninkulmaa mehiläisen tietä, kuten amerikkalaiset sanovat. Tuulen pysyessä yhtä hyvänä ennätetään tämä väli viisi tunnissa, ja päästään siis omahaan kello ensimmäinen. Sitä matkaa matkustajat istuivat ihan lähekkäin, voimatta sanaakaan puhua. Tuima pakkanen, jonka teki vielä tuntuvammaksi kova vauhti, esti heitä haastelemasta. Reki kiiti jäällä kuin vene vettä myöten, aaltojen keikuttamista vain ei ollut. Vihurin tullessa tuntui kuin reki kohoaisi maasta ylös ja lentäisi aimo siivillä. Mudge istui perällä ja ohjasi rekivenettä suoraa suuntaa. Käännellen peräsintä sinne tänne hän vältti sivulle liukuamiset. Purjeet olivat täynnä tuulta, sivupurje se vieläkin vauhtia lisäsi. Ellei mitään väliin tule, niin kyllä ollaan hyvissä ajoissa perillä, sanoi Mudge. Mudgellepa olikin hyvin edullista päästä omahaan määrättynä aikana, sillä Mr. Fogg, tapansa mukaan, oli luvannut kelpopalkinnon. Preeria, jota myöten nyt kuljettiin suoraa suuntaa, oli tasainen kuin suunnattoman järven pinta. Rautatie kulki tässä lounaasta koilliseen Grand Islandin, Kolumbon, tärkeä kaupunki Nebraskassa, Shailerin, Fremontin kautta Omahaan, seuraten Platte Riverin oikeata rannikkoa. Reki lyhensi tämän tien kulkemalla rautatien muodostaman kaaren jännettä myöten. Virran koukistus Fremontissa ei tehnyt haittaa, sillä joki oli jäässä. Tie oli siis esteetön. Kaksi seikkaa vain oli Phileas Foggilla pelättävänä, peräsimen särkyminen ja tuulen tyyntyminen. Mutta tuuli se päinvastoin vain kiihtyi niin, että masto oikein notkisteli he. Rautaköydet pitivät sitä kumminkin pystyssä, ja niissä synnytti tuuli kummallisia, paikeroivia säveliä. Niissä kuuluu kvintti ja oktaavi, sanoi Mr. Fogg. Tämäpä olikin kaikki, mitä hän koko matkallaan puhui. MRS Auda oli huolellisesti kierrottu turkkeihin ja peitteisiin. Paspartu oli punainen kuin kuupoutailtana. iltana. Hän ahmi itseensä raitista ilmaa. Hänen järkähtämätön luottamuksensa oli herättänyt hänessä toiveita jälleen. New Yorkiin piti oikeastaan tultamään aamulla, nyt tosin tullaan vasta illalla, mutta ehkäpä kumminkin vielä päästään sinne ennen höyrylaivan lähtöä Liverpooliin. Paspartuun teki mieli puristaa Fixin kättä, sillä Fixan se oli ehdottanut tämän rekimatkan, siis keksinyt ainoan keinon, millä päästä omahaan hyvissä ajoin. Mutta lieneekö joku aavistus hänessä herännyt, vai mikäli ollut, mutta kättä hän ei puristanut. Yksi asia oli, jota Paspartuu aina oli muistava, nimittäin kuinka suureen vaaraan Mr. Fogg oli empimättä antaunut pelastaakseen hänet indiaanien käsistä. Siinä hän oli pannut alttiiksi omaisuutensa, henkensä. Niin sitä ei Paspartuu milloinkaan ole unohtava. Matkustajat olivat vaipuneet kukin omiin mietteisiinsä, mutta rekise sillä välin riensi rientämistään autioita lumikenttiä myöten kulkiko se jokien ja purojen poikki, sitä ei voinut erottaa, maa ja vesi oli yhtenä lumihurstina. Tasanko, joka leviää Union Pacific Roadin ja Kearneystä ST Josefiin menevän haararadan välillä, on kuin mikä autio saari. Ei kylää, ei asemaa, ei linnaa. Silloin tällöin kiiti nuolen nopeudella heidän ohitsensa alaston puu, jonka valkoisia oksia tuuli taivutteli, silloin tällöin näkyi joku lintupari pyrähtävän lentoon. Näkyipä joskus jommoinenkin joukko nälkäisiä susia, jotka saalista himoten koettivat saavuttaa rekeä. Silloin Paspartu istui revolveri kädessä, valmiina laukaisemaan niin pian kuin joku uskaltaisi lähestyä. Jos nyt jostakin syystä reki olisi pysähtynyt ja sudet päässeet karkaamaan matkustajain kimppuun, olisivat he olleet huutavassa hukassa. Mutta reki ei vauhtiansa vähentänyt, se pääsi edelle, ja pian oli ulvova lauma jäänyt kauaksi siitä. Kello 12 paikoilla huomasi mudgen muutamista merkeistä, että reki kulki nyt platteriveriä myöten. Hän ei virkkanut mitään, mutta hän tiesi, ettei omahan ollut enää kuin 20 peninkulmaa. Eikä ollut kello vielä yhtäkään, kun mudge nousi ja rupesi käärimään purjeita kokoon. Purjeittakin kulki reki vielä puolen peninkulmaa. Viimeinkin se pysähtyi ja mudge, osoittain lumikattoisiin rakennuksiin, virkkoi. Kas niin, nyt ollaan perillä. Perillä. Perillä todellakin, juuri sillä asemalla, mistä useampia junia joka päivä lähtee Yhdysvaltain itäosiin. Paspartuu ja Fix olivat nousseet reestä ja oikoivat nyt kohmettuneita jäseniänsä he auttoivat sitten Mr. Foggia ja nuorta rouvaa Reestä. Phileas Fogg maksoi runsaan palkinnon mudgelle ja Paspartuu puristi ystävällisesti tämän kättä kuin armaan ystävän, jonka jälkeen kaikki kolme kiiruhtivat omahan asemahuoneeseen. Tähän melkoiseen omahan nimiseen kaupunkiin Nebraskan valtiossa päättyy varsinainen Pacific-rautatie, joka yhdistää Mississippin laakson valtamereen. Omahasta Chicagoon on rautatiellä nimenä Chicago Rock Island Road. Se kulkee suoraan itään, seisahtuen 50 pysäyspaikassa. Suoraan menevä juna oli paraillaan valmiina lähtemään. Phileas Fogg seuralaisineen tuskin ennätti hypätä vaunuun. Omahaa he siis eivät saaneet nähdä tuon enempää, mutta Paspartu arveli, ettei sitä pidä pahaksi panna, sillä eihän tässä näkeminen ole pääasia. Suurella nopeudella juna kiiti ajovan valtioon. Yöllä kuljettiin Mississippin yli Davenportiin ja Rock Islandin kautta Illinoisiin. Huomenissa joulukuun 10. päivä kello neljä illalla juna saapui Chicagoon, joka jälleen oli toipunut äskeisestä suuresta tulipalostaan ja entistä upeampana seisoi kauniin Mitsikän järven rannalla. Sikagosta on New Yorkiin 900 peninkulmaa. Junia lähtee sinne alinomaa. Mr. Foggin ei tarvinnut muuta kuin nousta vaunuun. Nopeakulkuinen veturi tällä rautatiellä, jonka nimenä on Pittsburgh-Fort Wayne-Chicago Railroad, kiidätti junaa mitä suurimmalla kiireellä, ikään kuin olisi ymmärtänyt, ettei kunnioitettavalla kentlemanilla ollut aikaa vitkailla vähäkään. Huimaa vauhtia se kulki Indianan, Ohio'n, Pennsylvanian, New Jerseyn kautta, kiiti kaupunkien lävitse joilla oli vanhanaikuisia nimiä, ja joista muutamilla kyllä oli jo katuja ja raitioteitä, paikki kumminkaan vielä taloja. Vihdoin näkyi Hudson Joki, ja joulukuun 11. päivä kello 11.15 illalla juna pysähtyi asemahuoneelle virran oikealla rannalla, lähelle sitä laituria, johon Kunard-linjan eli täydellä nimellä British and North American Royal Mile Steam pakket laivat laskevat. Höyrylaivat China, määräpaikkana Liverpool, oli lähtenyt 45 minuuttia sitten. Luku 32, Phileas Fogg taistelee kovaa onnea vastaan. Höyrylaivat China näkyi riistäneen herra Foggilta hänen viimeisenkin toivonsa. Hänen matkaansa ei sopinut yksikään niistä postilaivoista, jotka kulkevat suoraan Amerikan ja Euroopan välillä ei ranskalaisen transatlanttisen yhtiön, ei valkoisen tähden, ei imman yhtiön, ei hampurin linjan laivat. Pereire, ranskalaisen transatlanttisen yhtiön höyrylaivoja, jotka kulkevat yhtä nopeasti, mutta sisustukselleen ovat komeammat kuin yksikään ainoa muu laiva, oli lähtevä vasta ylihuomenna, joulukuun 14. Sitä paitsi ei se enempää kuin hampurinkaan linjan laivat mene suoraan Liverpooliin tai Lontooseen, vaan Havreen, ja kulku Havresta Southamptoniin olisi aikaan saanut auttamattoman myöhästymisen. Inmanlinjan höyrylaivoista oli City of Paris lähtevä seuraavana aamuna, mutta sillä ei ollut yrittämistäkään. Nämä laivat ovat aiotut oikeastaan siirtolaisten kuljetusta varten, niiden koneet ovat heikot, ja ne kulkevat yhtä paljon tuulen kuin höyrynkin avulla. New Yorkista Englantiin viipyvät ne kauemman aikaa kuin mitä herra Foggilla enää oli jäljellä. Kaiken tämän sai gentlemanimme tietää Bradshawin matkaoppaasta, joka tarkalleen ilmoittaa Atlantilla kulkevain laivain lähtöajat. Paspartuu oli ihan epätoivoissaan. Myöhästyä 45 minuuttia tuo oli vähällä tukehduttaa hänet. Se oli hänen vikansa, juuri hänen, joka alinomaa vain laitteli haittoja isäntänsä tielle. Ja muistellessaan kaikkia matkan mutkia, kaikkia rahasummia, jotka ainoastaan hänen tähtensä oli maksettu, ajatellessaan, että tuo suuri veto ja äärettömät matkakulut, joista nyt ei enää ollut mitään hyötyä, saattoivat hänen isäntänsä perikatoon, moitti hän itseänsä sanomattomasti. Mutta Mr. Fogg ei nuhdellut häntä vähääkään, vaan virkkoi. Jätetään huomiseksi! Tulkaa! Mr. Fogg, MRS Auda, Fix ja Paspartuu kulkivat Hudson joen yli ja vuokrasivat vaunut, jotka veivät heidät St. Nicholas Hotelliin Broadwayn varrelle. Huoneet tilattiin. Phileas Foggilta kului yö pian, hän kun nukkui hyvin, mutta pitkä se oli muille, sillä levottomuudeltaan he eivät saaneet unta silmiinsä. Huomenna oli joulukuun 12. päivä tästä päivästä kello seitsemästä aamulla saman kuun 20. ensimmäiseen päivään kello 8.45 illalla oli yhdeksän päivää, 13 tuntia ja 45 minuuttia. Jos siis Phileas Fogg olisi päässyt edellisenä iltana lähtemään Sinalla, joka on kunarglinjan linjan nopeimpia höyrylaivoja, niin hän olisi tullut Liverpooliin ja sieltä Lontooseen hyvissä ajoin. Mr. Fogg läksi aamulla hotellista yksinään, käskettyään palvelijansa odottamaan häntä ja sanomaan MRS Audalle, että olisi valmis lähtemään minä hetkenä hyvänsä. Mr. Fogg meni Hudsonin rannalle ja katseli sekä laituriin kiinnitettyjen että joella ankkurissa olevien alusten joukosta sellaista, joka olisi valmiina lähtöön. Useilla laivoilla oli lippu mastossaan. Ne olivat valmiita laskemaan ulapalen nousuveden tullessa. New Yorkin äärettömästä satamasta näet lähtee satoja laivoja joka päivä kaikkiin maailman ääriin. Mutta useimmat olivat purjelaivoja. Niistä ei siis Mr. Fokille ollut mitään hyötyä. Gentlemanimme oli jo menettää kaiken toivonsa, mutta huomasipa hän viimeinkin ulkona satamassa ylinnä yhden kaabelin mitan 200 metriä päässä sorean höyrylaivan, jonka piipusta musta savu tuprueli ulos. Tuo merkitsi sen pian lähtevän matkaan. Phileas Fogg vuokrasi veneen, ja pian hän oli saapunut höyrylaivan laskuportaille. Henriettan runko oli raudasta, sisustus puusta. Henriettan kapteeni oli laivalla. Phileas Fogg nousi kannelle ja pyysi saada puhutella häntä. Pian kapteeni tulikin esille. Kapteeni oli 50 vuoden iässä, oikea merikarhu. Hän oli järeäruumiinen, punatukkainen, ilman vähintäkään hienuutta. Kapteeniko? kysyi herra Fogg. Niin kyllä. Minä olen Phileas Fogg Lontoosta. Ja minä Andrew Speedy Cardiffista. Milloin lähdette? Tunnin päästä. Ja minne? Bordeaux. Lastinne. Pelkkiä kiviä vain, lastia ei mitään. Lähden painolastissa. Onko matkustajia? Ei ainoatakaan. Minulla ei ole matkustajia milloinkaan, semmoisesta viisastelevasta tavarasta ei ole muuta kuin vastusta. Kulkeeko laiva hyvin? Noin 11 tai 12 solmua. Niin, Henrietta, on kuulu kalu. Mieleni on varsin hyvä, kapteeni Speedy. Mutta mitä nämä kysymykset tarkoittavat? Kysyi kapteeni. Otatteko viedäksenne minut ja kolme muuta henkeä Liverpooliin? Liverpooliinko? Miksei Kiinaan? Liverpooliin, sanon minä. En. Ettekö? En. Olen lähtemässä bordeauksin ja sinne minä menen. Liverpoolista saatatte mennä Bordeauksin, ette siinä kovin suurta mutkaa tee. En. Mutta jos teille tarjottaisiin kelpo maksu. En, vaikka maksaisitte 200 dollaria hengeltä. Minä maksan 2000. Joka hengeltä. Niin. Ja niitä on neljä. Neljä. Kapteeni spiidy miettimään otsa kurtussa ette hän laske leikkiä. Kysäisi hän sitten. En suinkaan. Minun pitää olla Lontoossa tämän kuun 21. päivä ennen kello 8.45 illalla, ja jos pääsen perille ajoissa, niin saatte 2000 dollaria ylimäärän. Yhteensä siis 10 000. Niin juuri. Pitää sitten mennä puhumaan isännille, sanoi kapteeni. Olihan melkoinen makupala tarjona isännille sekä kapteenille, jolla oli kaksi viidennestä Henriettassa. 10 000 dollaria vähäpätöisestä kierroksesta, vaikkei laivassa ollut lastiakaan. Neljänneksen kuluttua tulivat Mr. Fogg ja kapteeni Speedy isäntäin Ness. Formanby ja Koen konttoriin kymmenen minuutin kuluttua astuivat he jälleen ulos. Asia oli päätetty. Mr. Fogg oli Messers Formanby ja kompan maksanut 8000 dollaria, palkinto oli maksettava vasta siinä tapauksessa, että tultaisiin oikeaan aikaan perille. Mess. Formanby ja Ko puolestaan antoivat laillisen sitoumuksen, jonka mukaan kolmimastoinen höyrylaiva Henrietta New Yorkista annettiin Mr. Phileas Foggin käytettäväksi Liverpoolin saakka. Minä palaja nyt laivalle, sanoi Speedy. Ja minä hotelliin, sanoi Mr. Fogg. Kello on nyt kahdeksan täytyy kiirehtiä. Kello yhdeksän olemme laivalla, vastasi Mr. Fogg. Näärättynä aikana olivat Mr. Fogg, MRS Auda, paspartuu ja fix, jolle Gentlemanni kohteliaasti oli tarjonnut sian laivalla Henriettan kannella. Kuultuansa, mitä tämäkin matka taas maksaa, hämmästyi paspartuu niin, ettei sanonut muuta kuin nyt en enää puhu mitään. Fix puolestaan arveli itsekseen. Ei Mar Bank of England asiasta sanottavasti hyödy. Jos Fogg Liverpoolin tultuansa ei viskaa muutamia kourallisia seteleitä suoraa päätä veteen, niin puuttuu sittenkin 9000 puntaa summasta. Luku 33. Kapteeni Speedy tekee suuret kaupat Phileas Foggin kanssa. Näytti siltä, kuin herra Fogg viimeinkin olisi kokonaan voittanut kaikki vastukset, tämän viimeisenkin. Kapteeni Speedy oli puhunut totta kehuessaan laivan nopeakulkuisuutta, 11 tai 12 solmua se teki kuin tekikin. Jos nyt vain piti näet vieläkin muutama, jos oleman meri ei yly liian ankaraksi eikä tuuli käänny itäiseksi, jos ei laiva joudu haaksirikkoon ja jos ei koneeseen tule mitään vikaa, niin ennättää Henrietta kyllä yhdeksässä päivässä Liverpooliin, jonne New Yorkista on kolme tuhatta peninkulmaa. Laivaväkeä Henriettalla oli paitsi kapteenia, kaksi perämiestä ja 17 matruusia, joista kaksi koneenkäyttäjää ja kuusi lämmittäjää. Kaikki olivat valmiit koettamaan parastansa. Kapteeni Speedy, joka oli hyvin herkkä seteleille, lupasi kaikin Mokomin pitää huolta matkan joutumisesta. Hän oli taitava merimies, tuo karhu. Ensimmäisinä päivinä kaikki kävi hyvin. Meri ei ollut ankara, tuuli puhalsi luoteesta, purjeita vedettiin ylös ja Henrietta kulki kuin oikea transatlanttilainen konsanaankin. Paspartuu oli ihastuksissaan. Laivaväki ei ollut milloinkaan nähnyt toista niin lystiä poikaa ja niin notkeata päälliseksi. Hän oli sangen ystävällinen matruuseille ja kummastutti heitä hypyillään ja keikauksillaan. Hän antoi heille lystikkäitä nimiä. Hänen tähtensä he tekivät työtä kuin kentlemannit ja lämmittäjät lämmittivät kuin sankarit. Hänen lystillisyytensä tarttui ehdottomasti kaikkiin hän oli unohtanut kaikki entiset vaivat ja vastukset. Hän ajatteli vain pian saavutettavaa päämaalia ja joskus hän pulpahteli pelkästä maltittomuudesta, niin kuin vesi Henriettan kattiloissa. Tuon tuostakin astui hän kerran ja toisen fiksin ympäri, luoden häneen paljon puhuvia silmäyksiä, jotka kyllä ilmoittivat hänen ajatuksensa, mutta mitään hän ei poliisille puhunut. Ei ollut enää luottamusta vähäkään entisten ystävysten välillä. Fix oli muuten alla päin ja haki yksinäisyyttä. Usein kuului hän jupisevan jotakin itsekseen. Paspartuu oli vakuutettu Fixin huomanneen erhetyksensä ja katuva nyt katkerasti sitä, että oli juossut ympäri maailman ihan ilman aikojansa. Mutta kunnan Paspartuu ei tahtonut osoittaa riemuansa eikä lisätä Fixin noloutta ottamalla päällensä voittajan ylpeätä muotoa. Auda rouva oli iloinen ja täynnä toivoa. Mr. Fogg oli tietysti tyyni kuten aina. Joka päivä puolenpäivän aikana teki kapteeni spiidyt tarkastuksiansa ja osoitti kartalla Mr. Foggille, millä kohdalla laiva milloinkin oli. Joulukuun 13. päivä kuljettiin Terranuova-nimisen Karin viimeisen niemen sivutse. Mainittu kari on hyvin vaarallinen vallankin talvisaikaan, jolloin usein sattuu sumuja ja tuulenkäännöksiä. Edellisenä iltana oli barometri äkkiä ruvennut laskeutumaan ja tiesi pikaista ilmanmuutosta. Yöllä kävi ilma kylmemmäksi ja samalla kääntyi tuulikin kaakkoiseen. Tämä ei ollut edullista. Kapteenispiidyn täytyi vetää purjeet alas ja kulkea pelkän höyryn voimalla. Höyrylaivan kulku hidastui, aalot rupesivat kovasti pieksämään laivan kylkiä, tuuli yltyi lopulta vihurimyrskyksi, ja näyttipä oikein synkältä Henriettan tuleva kohtalo. Paspartuu synkistyi samalla kuin taivaskin, kaksi päivää hän vietti samamat omassa tuskassa. Mutta kapteeni oli uljas merimies, joka tarkoin tunsi laivansa, Henrietta halkaisi aaltoja, milloin ei niiden harjalle noussut, ja eteenpäin riennettiin vaan. Myrsky tosin ei ollut semmoisia, jotka kiitävät parin sadan kilometrin nopeudella tunnissa, mutta ankara se kumminkin oli, ja pahaksi onneksi tuulikin vielä puhalsi kaakosta, niin ettei käynyt purjeita nostaminen. Joulukuun 16. päivä oli herra Fogg ollut matkalla 75 päivää. Henrietta oli jäljellä määrätystä ajasta, ei kumminkaan niin paljoa, että olisi ollut syytä pelätä. Pian oltiin jo puolimatkassa ja vaarallisimmista paikoista oli jo päästy. Mutta kapteeni Spiidy ei sanonut vielä mitään. Kesäiseen aikaan olisi kyllä saattanut olla varma matkan onnistumisesta, mutta talvella oltiin kokonaan sopimattomain ilmain mielivallassa. Hän toivoi kumminkin, jos tuuli pettää, niin tekee hän toki höyry työtään. Mainittuna päivänä tuli koneenkäyttäjä laivan kannelle ja jutteli siellä kauan aikaa virkkaasti kapteenin kanssa. Tietämättä miksi luultavasti jonkun aavistuksen vaikutuksesta paspartuu tunsi kummallista ahdistusta sydämessään. Hän näki kapteenin viuhtavan sangen maltitonna, kulkiessaan edestakaisin kiroillen ja jalkaansa polkien, hän näki kapteenin menevän alas kajuuttaansa. Paspartuu olisi kernaasti antanut pois toisen korvansa, jos vain olisi voinut toisella kuulla, mitä he juttelivat. Viimein kuului kapteeni sanovan koneenkäyttäjälle. Onko se varma? Ihan varma. Muistakaa, että hamasta New Yorkista saakka on valkeata poltettu kaikissa neljässä uunissa. Kirous. Ärjäisi kapteeni. Mitäs nyt tehdään? — Paras on, että asia ilmoitetaan Mr. Foggille, sanoi koneenkäyttäjä. — Ilmoitetaan, ilmoitetaan, matki kapteeni Speedy. Mitäs tonttuja siitä lähtee? Kun hänelle on ilmoitettu, kun hänen kumppaneilleen on ilmoitettu, kun kaikille peijakkaille on ilmoitettu, onko asia sillä autettu? — Ei ole, mutta se, jota asia likimmiten koskee, tietänee asian järjestää. Liki, miten tässä asia koskee minua, kiljaisi kapteeni Spiidy ja kirosi niin karkeasti, että paukahti. Koneen käyttäjä meni alas koneruumaan. Paspartu oli kuullut loppuosan heidän keskusteluaan, nähtävästi oli asia ollut jotakin hyvin tärkeätä. Kapteeni käveli pitkin askelin kajuutassaan, niin kuin ainakin se, jonka viha on noussut ylimmilleen. Siitä paspartuu vähät, hän meni kapteenin luokse. Kuulkaapas, kapteeni, alkoi hän. Mene hakemaan isäntääsi, senkin aasi. Ärjäisi Andrews Speedy ottaen häntä olkapäistä ja kiepsauttaen hänet ympäri ja teki kädellään uhkaavan liikkeen. Paspartu ei pysähtynyt katsomaan, mitä tuo liike oikeastaan merkitsi, vaan meni kiiruusti Mr. Foggin ruo ja saattoi hänet kapteenin kajuuttaan. Onko teillä jotakin sanottavaa? kysyi Mr. Fogg kapteenilta. On kyllä, Mr. Fogg. Kirjui Andrew Speedy voimatta hillitä itseään, vieköön hitto kaikki ne, joilla on liian kova kiire. Mitäs nyt? Niin nyt näetteks asia on sitä laatua, että hiilistä tulee loppu, jos tässä tällä lailla korvennetaan yhä vieläkin. Henrietta on aiottu kulkevaksi yhtä paljon purjeilla kuin höyrylläkin, ja vaikka meillä oli tarpeeksi hiiliä päästäksemme bordeauksin, niin ei niitä riitä kumminkaan Liverpooliin asti tämmöisellä huimalla menolla. Paspartuu tunsi jalkainsa horjuvan. Mr. Fogg ei liikauttanut jäsentänsäkään. Huomaattehan, jatkoi kapteeni, että jos olisi ollut New Yorkissa aikaa, niin olisin kyllä varustanut hiiliä tarpeeksi mutta tehän tulitte luokseni kello neljännestä yli kahdeksan ja kello yhdeksän läksimme liikkeelle. Hiilien ottamiseen olisi mennyt koko päivä, niin juuri koko päivä, niin että te tässä sittenkin olette kaikkien syynä. Ja sitten jos vaan tuo peijakkaan tuuli, joka nyt puhaltaa ihan vasten naamaa, tonttu vieköön, olisi pysynyt luoteisena. No niin, minä sanon teille ennakolta, että jos tulta pidetään joka uunissa, niin ei täällä kahden päivän perästä ole hiilen poroakaan koko laivalla. Vai niin, virkkoi herra Fogg. Hän käveli sitten edestakaisin 20 minuuttia osoittamatta, mitä ajatuksia hänessä liikkui. Sen jälkeen hän astui jälleen kapteenin luo. Sanoittehan laivanne olevan myytävänä. Niin sanoin, ja niin se onkin. Minä ostan sen. Tekö? Nytkö? Täälläkö? Mitä se maksaa? Mr. Fogg vastasi kapteeni hyvin nolona, en minä liikoja vaadi. Henrietta on jo 11 vuotta vanha. Isännät ja minä myymme sen 50 000 dollarista. Minä suostun. Mutta sitten meidän tulee tehdä kauppakontrahti. Ei ole tarvis, minä maksan rahassa. Paspartuu ei ollut enää kalpea, hän oli tulipunainen, hän oli tukehtumaisillaan. Mr. Fogg viitattuaan kapteenia tulemaan mukaan, meni kajuuttaansa. Andrews Piiry seurasi häntä tietämättä oikein, oliko tekemisissä viisaan ihmisen vai hulunko kanssa. Tultuaan kajuuttaansa sanoi Mr. Fogg. Älkää kovin kummastelko tätä tekoani. Asia on se, että minä menetän 20 000 puntaa, jollen olen Lontoossa joulukuun 21. päivä kello 8.45 illalla. Kas tässä 50 000 dollaria. Kapteeni otti rahat sanakaan sanomatta, mutta hänen kätensä vapisi. Ja nyt on laiva minun, sanoi herra Fogg. Niin on, kölistä maston nenään. Hyvä, lämmittäkää viimeiseen hiilipalaseen saakka. Kapteeni meni ja tuokion kuluttua nousi sakea savu Henriettan piipusta. Fix kuultuaan millaisen kaupan Phileas Fogg oli tehnyt ja minkä äärettömän summan maksanut, oli vähällä saada halvauksen. Mutta hän toipui viimein. Nyt oli Phileas Fogg jo menettänyt vähää vaille 20 000 puntaa, mutta olihan pankista varastettu 55 000 puntaa. Laiva kulki yhä täysin höyryin, mutta kahden päivän perästä, joulukuun 18, ilmoitti ensimmäinen koneenkäyttäjä hiilten loppuvan samana päivänä. — Hyvä, sanoi Mr. Fog. mutta tulta ei saa vähentää. Kapteeni, pitkältäkö on vielä Liverpooliin? — 770 peninkulmaa. Hakatkaa haloiksi kaikki, mitä laivalla puuta on, ja lämmittäkää niillä. Kapteeni nykäytti päätään. Hänen mielestään oli aivan luonnollista, että laiva poltetaan, sehän ei enää ollut hänen omansa. Saattaa helposti arvata, kuinka suuri määrä kuivaa puuta menee kovan höyryn saamiseksi. Sinä päivänä särjettiin kajuutat, komentosilta ja ruhvit. Seuraavana päivänä, joulukuun 19, poltettiin höyrykattilain alla mastot, varamastot, parut ja kaikki mitä irtonaista kannella oli. Mastot sahattiin ja hakattiin. Laivaväki osoitti tavatonta kestävyyttä. Paspartuu hakkasi ja pilkkoi seitsemän miehen voimalla. Hävitys oli yleinen. Joulukuun 20. päivä kulutti valkea lipputangot suuren osan kannesta ja niin edelleen Henrietta oli nyt kuin mikä lotja ikään. Mutta samanapa päivänä näkyi Irlannin ranta ja Fastenetin majakka. Kello 10 illalla oli laiva kumminkin vasta Queenstownin kohdalla. Phileas Foggilla ei ollut enää kuin 24 tuntia aikaa ennättääksensä Lontooseen. Saman verran aikaa tarvitsi Henrietta päästäksensä Liverpooliin, sittenkin ainoastaan täysin höyryyn kulkien. Mutta höyrypä rupesi jo loppumaan. Kaikki käy meitä vastoin, sanoi kapteeni Speedy. Nyt ollaan vasta Queenstownin ulkopuolella. Vai niin? Sanoi herra Fob. — Tuoko on Queenstown? Niin on. Pääsemmekö satamaan? Vasta kello kolme, luodeveden mukaan. Pitää siis odottaa, vastasi Phileas Fogg kylmäkiskoisesti, osoittamatta kasvoissaan, kuinka hän koetti keksiä keinoa, jolla vieläkin kerran voittaisi vastukset. Queenstown on satama Irlannin rannalla, johon transatlanttiset höyrylaivat, Yhdysvalloista tullessaan, sivumennen jättävät postin. Tämä kuljetetaan sieltä Dubliniin pikajunilla, jotka aina ovat valmiina lähtemään. Dublinista se kiiretetään Liverpooliin pikakulkuisilla höyrylaivoilla niin, että se saapuu sinne 12 tuntia ennen kuin nopeimmatkaan meriyhtiöiden alukset. Nämä 12 tuntia, jotka Amerikan posti voittaa ajassa, päätti Mr. Fogg voittaa hänkin. Sen sijaan, että hän Henriettalla olisi tullut Liverpooliin vasta seuraavana iltana, pääsee hän sinne puolen päivän aikana ja ennättää siis sittenkin Lontooseen ennen kello 8.45 illalla. Kello yhden paikoilla aamulla laski Henrietta Queenstownin satamaan ja matkustajat kiiruhtivat heti kohta maihin. Fiksissä heräsi nyt julma halu ottaa herra Fogg kiinni. Mutta sitä hän ei tehnyt kumminkaan. Miksei? Mikä taistelu kävi hänen sydämessään? Oliko hän muuttanut ajatuksensa herra Fogkista? Huomasiko hän viimeinkin erehtyneensä? Ei hän kumminkaan luopunut herra Fogkista. Yhdessä hänen MRS Audan ja Paspartuun kanssa hän astui rautatievaunuun. Juna läksi kello puoli kaksi ja tuli Dubliniin aamun koittaessa. He kävivät heti sen jälkeen höyrylaivalle, joka läksi Liverpooliin. Kello 11.40 päivällä joulukuun 21. päivä astui Phileas Fogg viimeinkin Liverpoolin laiturille. Hänellä oli nyt enää kuuden tunnin matka Lontooseen. Tässä silmänräpäyksessä läheni häntä Fix, laski kätensä hänen olalleen ja otti esille vangitsemiskäskyn. Tehän olette Phileas Fogg? kysyi hän. Niin kyllä. Kuningattaren nimessä vangitsen teidät. Luku 34 Paspartu sanoo semmoisen sukkeluuden, ettei monta ennen ole kuultu. Phileas Fogg oli vankeudessa. Hänet oli suljettu Liverpoolin tuliviraston vartiostoon. Sieltä hänet seuraavana aamuna oli vietävä Lontooseen. Siinä silmänräpäyksessä, kun Mr. Fogg otettiin kiinni, tahtoi Paspartu hyökätä fiksin kimppuun, mutta muutamat poliisit tulivat väliin. MRS Auda säikehti sanomattomasti eikä voinut ymmärtää koko tapausta ennen kuin Paspartu kertoi hänelle kaikki. Mr. Fogg, tuo innokas, Ulias Kentlemanni, hänen henkensä pelastaja, oli nyt otettu kiinni varkaudesta. Nuori rouva ei voinut ajatella mahdolliseksikaan tuota. Hän tunsi syvän loukkauksen sydämessään ja vuodatti kyyneleitä nähdessään, ettei voinut mitään tehdä pelastajansa pelastukseksi. Fix puolestaan oli Gentlemanin kiinni panettamisella tehnyt velvollisuutensa. Oikeus oli ratkaiseva, onko hän syyllinen vai syytön. Mutta nyt heräsi Paspartuussa se kamala ajatus, että hän on syypää koko onnettomuuteen. Miksi hän oli tähän saakka salannut isänneltään kaikki? Miksei hän jo heti paikalla sanonut hänelle, mikä mies Fix oli? Silloinhan Herra Fogg olisi itse saattanut osoittaa fiksille hänen erehdyksensä, eikä hänen olisi tarvinnut kuljettaa mukanaan tuota kovan onnen miestä, joka ensi työkseen pani hänet kiinni juuri, kun hän oli astunut jalkansa Britannian valtakuntaan. Ajatellessaan typeryyttänsä paspartuu Parka tunsi kovia oman tunnon vaivoja, hän itki, hän oli vähällä lyödä päänsä seinään. Mrs auda ja hän olivat jääneet tulihuoneen eteiseen kumpikaan ei tahtonut mennä sieltä pois. He tahtoivat vielä kerran nähdä Mr. Foggia. Mr. Fogg oli siis joutunut perikatoon juuri siinä silmänräpäyksessä, kun hän oli niin lähellä voittoansa. Tämä vangitseminen oli hänen turmionsa. Tultuaan Liverpooliin kello 11.40 iltapäivällä oli hänellä vielä yhdeksän tuntia S-minuuttia aikaa ennättääksensä Reformklubiin Lontoossa, jonne juna Liverpoolista ei viivy kuin kuusi tuntia. Hän istui tulihuoneen vankilassa lavitsalla liikahtamatta, olematta vihoissaan, yhtä levollisena kuin ennenkin. Oliko hänessä herännyt sisällinen raivo, sitä kauheampi, kun se ei pääsyt näkyviin, Raivo, joka viimein riuhtaisekseksi irti vastustamat omalla voimalla. Sitä ei kukaan saata sanoa. Mutta hän istui tuossa odotellen. Mitä? Toivoiko hän vielä jotakin? Luuliko hän vankihuoneeseen suljettunakin pääsevänsä vielä tarkoituksensa perille? Oli miten olikaan, kellonsa herra Fogg oli asettanut pöydälle eteensä ja katseli tarkasti viisarien kulkua. Ei sanaakaan kuulunut hänen huuliltaan, mutta katse oli kummallisen luja. Asema oli kauhea. Oliko hänellä aikomus pelastua? Aikoiko hän jollakin tavoin karata vankiluolasta? Melkeinpä vaan, sillä välistä hän astui ympäri huoneen. Mutta ovi oli lujasti lukittu ja akkunan edessä rautaristikko. Hän kävi jälleen istumaan ja otti esille muistikirjansa sille riville, jossa olivat sanat. Joulukuun 21. päivä Liverpool kirjoitti hän. 80. päivä, kello 11.40 aamupäivällä. Ja sitten hän odotteli jälleen. Tullihuoneen kello löi yksi. Phileas Fogg huomasi kellonsa käyvän kaksi minuuttia edellä. Kello löi toinen. Jos hän nyt voisi istua pikajunaan, niin hän ennättäisi vieläkin Lontooseen ja Reform ennen kello 8.45. Hänen otsallensa nousi pari hienoa ryppyä. Kello 2.33 kuului ulkoa kolinaa, narahdellen avautui portti. Sieltä kuuluivat paspartuun ja fiksin äänet. Fileas Foggin silmät välähtivät. Ovi aukeni ja sisään riensivät MRS Auda, Paspartuu ja Fix. Fix läähätti, tukka oli epäjärjestyksessä ja töin tuskin hän sai sanan suustaan. Mr. Fogg. Änkytti hän Mr. Fogg, pyydän anteeksi, onneton yhtäläisyys. Varas otettiin kiinni kolme päivää sitten, te te olette vapaa. Phileas Fogg oli vapaa. Hän astui poliisimiehen luo. Hän katsoi häneen tarkasti ja nyt teki hän ainoan nopean liikkeen, mitä hän milloinkaan ennen oli tehnyt ja sittenmin oli tekevä. Hän kohotti molemmat kätensä ja iski ne ankaralla voimalla poliisimiehen päähän. Sepä oli isku se! Huudahti ranskalainen! Parbleu! Se se oli oikein päähän tuntuva todistus siitä, kuka tässä oikeassa on. Fix oli kaatunut maahan eikä puhunut sanaakaan. Hän oli saanut ansionsa jälkeen. Heti läksivät Mr. Fogg, MRS Auda ja Paspartu tulihuoneesta, hyppäsivät vuokravaunuihin ja olivat muutaman minuutin kuluttua Liverpoolin asemahuoneella. Phileas Fogg tiedusti, lähteekö piakkoin pikajunaa Lontooseen. Kello oli nyt 2.40. Pikajuna oli lähtenyt 35 minuuttia sitten. Phileas Fogg tilasi itselleen ylimääräisen junan. Nopeakulkuisia vetureja oli useampiakin valmiina, mutta säännön mukaan ei ylimääräinen juna saanut lähteä ennen kello kolmea. Kello kolme läksikin Phileas Fogg kumppaneinensa Lontooseen päin luvattuaan kuljettajalle hyvän palkinnon. Hänen tuli ennättää viidessä ja puolessa tunnissa Liverpoolista Lontooseen, mikä olisikin mahdollista, ellei muita junia kulkisi. Mutta kun arvoisa gentlemani tuli Lontoon asemalle, niin näyttivät kaikki kellot Lontoon torneissa kymmentä vailla yhdeksän. Phileas Fogg oli siis myöhästynyt viisi minuuttia. Hän oli menettänyt vedon. Luku 35 paspartuuta ei tarvitse kahta kertaa käskeä. Savillerovin asukkaat olisivat seuraavana päivänä kovin kummastuneet, jos heille olisi sanottu Mr. Foggin jälleen astuneen asuntoonsa. Portti ja akkunat olivat kiinni kuten ennenkin. Urkoapäin ei huomannut mitään muutosta. Asemahuoneelta lähdettäessä oli Phileas Fogg lähettänyt paspartuun ostamaan ruokatarpeita ja itse mennyt kotiinsa. Tavallisella tyyneydellänsä hän oli vastaanottanut tämän ankaran iskun. Terikaadossa Ja ainoastaan tuon typerän poliisimiehen tähden. Tehtyään niin säntillisesti tuon pitkän kiertomatkansa, voitettuaan niin monta estettä, vältettyään niin monta vaaraa, ennätettyään tehdä vielä jotain hyvääkin matkalansa, joutua sitten haaksirikkoon itse satamassa, se oli kauheata. Mukaan otetusta rahasummasta ei enää ollut jäljellä kuin mitätön summa. Omaisuutta ei hänellä ollut muuta kuin ne 20 000 puntaa, jotka olivat talletettu Iina Barin Brathersilla, ja ne hänen tuli maksaa tovereillensa Reform Clubissa. Suunnattomain matkakulunkien perästä ei veron voittaminen olisi tehnyt häntä rikkaammaksi, ja varmaa on, ettei hän ollut matkalensa lähtenytkään rikastuakseen, sillä hän oli semmoisia, jotka lyövät vetoa kunnian vuoksi vain, mutta vedon menettäminen saattoi hänet ihan häviöön. Nyt oli hän kumminkin tehnyt päätöksensä. Hän tiesi mitä hänen nyt oli tekeminen. Yksi huone talossa Saville Rovin varrella laitettiin Mrs Audalle. Nuori rouva oli ihan epätoivoissaan. Muutamista Mr Foggin lauseista päättäen hän huomasi hänellä olevan surkeita aikomuksia. Tunnettua onkin nimmoisiin huimiin keinoihin nuo omituiset englantilaiset viimein usein ryhtyvät. Paspartuu piti kaikessa salaisuudessa isäntäänsä huolellisesti silmällä. Ensi työkseen oli kunnon ranskalainen hypännyt kamariinsa ja sammuttanut kaasun, joka oli palaa lekottanut siellä 80 vuorokautta. Kirjelaatikosta hän oli löytänyt kaasuyhtiön laskun ja arveli sen nähtyään parhaaksi keskeyttää tällaiset liiat kulunnit. Yö kului. Herra Fogg oli tosin ollut vuoteelansa, mutta oliko hän saanut unta? MRS Auda puolestaan ei ollut silmäänsäkään ummistanut. Paspartu oli valvonut uskollisena kuin koira isäntänsä ovella. Aamulla Mr. Fogg kutsui hänet luokseen ja muutamalla sanalla käski hänen pitää huolta MRS Audan aamiaisesta. Itse hän ei sanonut tahtovansa kuin kupillisen teetä ja vähän leipää. MRS auda suokoon anteeksi, ettei hän voinut tulla aamiais- eikä päivällispöytäänkään, sillä hänen täytyi järjestää asioitansa. Illalla hän vasta oli pyytävä päästä nuoren rouvan puheille. Saatuansa määräykset päivän töistä ei Paspartuulla ollut muuta kuin tehdä mitä käsketty oli. Mutta hänen oli mahdoton lähteä huoneestansa, pyhä hän vain ajatteli kylmäveristä isäntäänsä. Paspartuun omaa tuntoa kalvoi mato, sillä yhä enemmän ja enemmän hän vain syytti itseänsä isäntänsä suuresta onnettomuudesta. Voi voi sentään! Miksei hän ollut ilmoittanut hänelle ennakolta Fiksin aikeita? Silloinhan ei Mr. Fogg suinkaan olisi tullut raahanneeksi Fiksiä mukanaan hamaan Liverpooliin, ja silloin Paspartu ei voinut enää pidättää itseänsä. Isäntä hyvä, Monsieur Fogg! huudahti hän. Kirotkaa minua, sillä minunhan on syy, että. Minä en syytä ketään, vastasi Phileas Fogg mitä levollisimmalla äänellä. Menkää. Paspartu meni nuoren rouvan luokse ja ilmoitti hänelle herra Foggin aikeet. Madam lisäsi hän, yksinäni minä en voi mitään, en niin mitään. Minä en voi vaikuttaa isäntääni, mutta kenties teet mitäpäs minä voisin vaikuttaa? Vastasi MRS Auda. Mr. Fogg ei kuuntele ketään. Onko hän milloinkaan käsittänyt minun kiitollisuuttani häntä kohtaan? Onko hän milloinkaan lukenut, mitä sydämessäni liikkuu? Ystävä hyvä, häntä ei saa jättää yksikseen, ei hetkeksikään. Sanoitteko hänen tahtovan puhutella minua illalla? Niin, madam, asia koskee kaiketi teidän tilanne turvaamista Englannissa. Saa nähdä, vastasi nuori rouva ja vaipui syviin ajatuksiin. Koko tämän sunnuntain näytti siltä, kuin talo Saville Rovin varrella olisi ollut aivan autiona, ja ensi kertaa jäi nyt Phileas Fogg menemättä klubiin, kun kello parlamenttitalon tornissa löi 11.30. Ja mitäpäs hän olisi klubiin mennytkään? Eiväthän hänen ystävänsä enää olleet odottamassa häntä siellä. Koska ei hän eilisiltana, tuon kovan onnen lauantaina, joulukuun 21. ollut kello 8.45 saapunut Reform Clubin saliin, niin oli hän siis menettänyt vetonsa. Ei hänen myöskään tarvinnut mennä pankkiirinsa luoksen nostamaan 20 000 puntaansa, sillä vetokumppaneillahan oli käsissään hänen antamansa sekki, eikä rahain ulossaamiseksi tarvita kuin nimen allekirjoitus vain vekselille. Herra Fokkin ei siis tarvinnut mennä ulos, eikä hän mennytkään. Hän vain istui huoneessansa papereitaan järjestäjäestellen. Paspartuu sitä vastoin kulki portaita ylös ja alas talossa Saville rovin varrella. Aika ei ottanut poika paralta yhtään kuluakseen. Hän kuunteli isäntänsä oven takana, lohdutellen itseään sillä, ettei hän siinä tee mitään sopimatonta. Pilkistipä hän joskus avaimen reiästäkin ja luuli olevansa siihenkin oikeutettu. Paspartuu pelkäsi joka hetki pahinta. Silloin tällöin johtui hänen mieleensä fix, mutta hän oli muuttanut mielipiteensä. Hän ei tahtonut mitenkään puuttua poliisimieheen. Fix oli erehtynyt niin kuin kaikki muutkin fileas Foggin suhteen, mutta senhän hän oli tehnyt vakaumuksensa jälkeen ja velvollisuuttansa täyttäen sillä välin kuin hän itse. Ja Mato kalvoi omaa tuntoa jälleen ja hän piti itseänsä kelvottomimpana kelvottomimmista. Kun paspartuun kävi jo kovin kolkoksi olla yksin, kolkutti hän MRS Audan ovelle, astui sisään hänen huoneeseensa ja istahti nurkkaan, sanaakaan sanomatta, katsellen nuorta rouvaa, joka yhä vain oli syvissä ajatuksissa. Kello puoli seitsemän käski Mr. Fogg kysyä MRS Audalta, saisiko hän tulla hänen puheillensa, ja minuutin kuluttua he olivat kahden kesken huoneessa. Phileas Fogg otti tuolin ja istahti takkavalkean eteen MRS-audaa vastapäätä. Hänen kasvoillaan ei näkynyt vähintäkään ilmettä. Matkalta palannut Fogg oli ihan samanlainen kuin Maikalle lähtenyt Fogg. Viisi minuuttia hän istui ihan ääneti. Sitten hän nosti silmänsä MRS-audaan ja sanoi. Hyvä rouva, voitteko antaa minulle anteeksi sen, että toin teidät mukanani Englantiin? Minäkö, Mr. Fogg? Vastasi MRS Auda koettaen hillitä sydämensä kovaa tykytystä. Sallikaa minun puhua loppuun, jatkoi Mr. Fogg. Silloin kun päätin viedä teidät kauaksi pois siitä maasta, joka oli teille vaarallinen, silloin minä olin rikas ja aikomukseni oli antaa osa omaisuudestani teidän käytettäväksenne. Teidän olonne olisi ollut silloin onnellinen ja vapaa. Mutta nyt, nyt olen joutunut häviöön. Minä tiedän sen, Mr. Fogg, vastasi nuori rouva, ja kysyn vuorostani teiltäkin, voitteko te antaa anteeksi minulle sen, että olen seurannut teitä, ja kenties minäkin puolestani jouduttanut häviötänne. Hyvä rouva, teidän oli mahdoton jäädä Indiaan, te ette voinut saada turvaa muuten kuin pakenemalla niin kauas, etteivät nuo hurjat teitä voisi tavata. Siis jatkoi Auda Rouva, ei siinä kyllin, että pelastitte minut kauheasta kuolemasta, te tahdoitte vielä toimittaa minulle turvallisen aseman Euroopassa. Niin, Rouva, vastasi Phileas Fog, mutta minua on seurannut kova onni. Vielä on kumminkin omaisuudestani jäljellä vähäinen osa, ja sen pyydän saada tarjota teille. Entäs te, entäs te itse? Minä, vastasi Kentlemani kylmästi, minä en tarvitse mitään. Kuinka? Näettekö jo ennakolta kohtalonne? Kohtalo riippuu siitä, millaiseksi ihminen itse sen asettaa, lausui Mr. Fogg hiljaa. Kaikissa tapauksissa, jatkoi MRS Auda, kurjuus ei saata koskaan kohdata sellaista miestä kuin te. Teidän ystävänne? Minulla ei ole ystäviä. Sukulaisenne? Ei ole sukulaisiakaan. Sitten sulkuttelen teitä, Mr. Fogg, sillä kolkkoa on yksin olla. Ihanko ilman ystävää, jolle voisitte huolianne huojentaa? Sanotanhan, että kahden kesken kestää kovatkin päivät. Niin sanotaan. Mr. Fogg sanoi silloin M.R.S. Audan nousten ja ojentain kätensä kentlemanille, tahdotteko saada sekä sukulaisen että ystävän? Tahdotteko ottaa minut vaimoksenne? Mr. Fogg oli noussut seisomaan. Tavaton valo välähti hänen silmistään, hänen huulensa vavahtivat. MRS Auda katsoi häneen. Uskollisuus, sydämellisyys, vilpittömyys ja sulo loisti tuon nuoren rouvan kauniissa katseessa, tuon jalon naisen, joka panee alttiiksi kaikki, pelastaaksensa pelastajansa. Ja tuo katse, se kummastutti Mr. Foggia ensi alussa, sitten se tunkeusi hänen sisäänsä hän sulki silmänsä ikään kuin estääkseen noiden katseiden tunkeumista syvemmälle. Avattuaan jälleen silmänsä hän virkkoi. Minä rahastan teitä. Pyhimmän kautta maailmassa vannun, minä rakastan teitä. Ah! Sanoi Auda rouva, nostaen kätensä sydämelleen. Paspartuu soitettiin sisään. Hän tuli heti paikalla. Mr. Fogg piti vielä kiinni MRS audan kädestä. Paspartuu ymmärsi kaikki ja hänen pulleat kasvonsa säteilivät kuin aurinko taivaan lailla kuumassa ilmanalassa. Mr. Fogg kysyi häneltä, oliko liian myöhäistä mennä ilmoittamaan asiaa Marian seurakunnan pastorille Samuel Wilsonille. Ei milloinkaan liian myöhästä, sanoi paspartuu ja naurahti herttaisesti. Kello olikin vasta viisi minuuttia yli kahdeksas. Huomenna siis, sanoi hän. Huomenna, maanantain Ako. Kysyi Mr. Fogg luoden silmänsä rouvaan. Niin, huomenna maanantaina. Vastasi MRS Auda. Paspartuu riensi juoksujalassa täyttämään isäntänsä käskyä. Ruku 36, Phileas Fogg nousee hinnassa pörssillä. Nyt tulee meidän mainita, mikä mielipiteiden muutos oli syntynyt koko yhdistetyssä kuningaskunnassa, kun saatiin tietää, että oikea pankkivaras, nimeltä James Strand, oli vangittu Edinburghissa joulukuun 17. päivä. Kolme päivää ennen oli Phileas Foggia vielä pidetty varkaana, jota poliisi kaikin tavoin koetti saada kiinni, mutta sen jälkeen oli hänestä jälleen tullut rehellisin mies maailmassa, joka matemaattisella tarkkuudella vain jatkoi matkaansa maailman ympäri. Mikä melu ja meteli sanomalehdissä? Kaikki, jotka olivat asiasta lyöneet vetoa puolelle tai toiselle, ja jotka olivat asian unohtaneet, heräsivät jälleen niin kuin lumouksen kautta. Entiset vedot pantiin voimaan, uusia lyötiin, ja Phileas Foggin nimi kuului pörssillä jälleen. Gentlemanin viisi toveria reform Klubissa olivat viettäneet nämä kolme päivää suuressa levottomuudessa. Mitäs, jos tuo Phileas Fogg, jonka he olivat jo unohtaneet, äkkiä ilmaantuisi? Mutta missä hän oli tällä haavaa? Joulukuun 17. päivä, jolloin James Strand vangittiin, oli kulunut 76 päivää Phileas Foggin lähdöstä, eikä koko tällä ajalla oltu hänestä saatu vähintäkään tietoa. Oliko hän hukkunut? Oliko hän luopunut yrityksestään? Vai jatkoiko hän yhä vielä matkaansa? Astuuko hän lauantaina joulukuun 21. päivä kello 8.45 illalla täsmällisyyden juurikuvana Reform Clubin kynnyksen yli? Mahdoton on kuvata, missä tuskassa Englannin ylimysmaailma oli nämä kolme päivää. Sähkösanomilla tiedusteltiin Phileas Foggia Amerikasta sekä Aasiasta. Aamuin illoin lähetettiin palvelijoita Saville Rovin varrella olevan talon luokse. Mutta mitään ei näkynyt. Itse poliisikaan ei tiennyt, minne salapoliisi Fix oli joutunut. Mutta kaikesta tästä huolimatta lyötiin vain uusia vetoja entistä isompia. Phileas Fogg oli kuin viimeistä kierrostaan tekevä kilpahevonen. Ei enää lyöty vetoa sataa yhtä vastaan, vaan 20, 10 ja viittä, ja vanha luuvalon vaivaama Lordi Albermarle ei lyönyt muuta kuin sata sataa vastaan. Lauvantai-iltana oli suuri ihmisjoukko keräynyt palmalliin ja läheisille kaduille. Koko joukko pörssivälittäjiä oli asettunut Reform Clubin lähelle. Hevosella oli mahdoton päästä täällä kulkemaan. Juteltiin, väiteltiin, huudeltiin kurssia Phileas Fokkille niin kuin englannin arvopapereille. Poliisilla oli täysi tekeminen pitäessään väkijoukkoa järjestyksessä, ja mitä lähemmäs kello joutui määrähetkeä, sitä suuremmaksi kasvoi tungos. Mainittuna iltana olivat Phileas Fokkin viisi ystävää kello seitsemästä saakka olleet koossa Reform Clubin isossa salissa. Pankkiirit John Sullivan ja Samuel Fallentin, insinööri Andrew Tuet, Englannin pankin johtaja Gauthier Ralph, Oruenpani ja Thomas Flanagan, kaikki he odottivat maltittomina. Kun kello Reform Clubin suuressa salissa löi 8.25, nousi Andrew Stewart ja sanoi. Hyvät herrat, 20 minuutin kuluttua loppuu määrätty aika. Milloin tuli viimeinen juna Liverpoolista? kysyi Thomas Flanagan. Kello 7.23 vastasi Gauthier Ralph, ja ensi juna tulee vasta kello 12.10. No niin, hyvät herrat, jatkoi Andrew Stewart, jos Phileas Fogg olisi tullut junalla kello 7.23, niin hän olisi jo täällä. Saatamme siis olla varmat voitostamme. Älkäämme kiirehtikö, vaan odottakaamme, vastasi Samuel Fallentin ystävämme täsmällisyyden tunnemme kaikki vallan hyvin. Hän ei tule milloinkaan liian myöhään eikä liian varhain, hän tulee tänne viimeisessä silmänräpäyksessä, muutenpa kävisi kovasti kummakseni. Ja minä, sanoi Andrews Stuart kiihkeänä kuten ainakin, minä en uskoisi häntä häneksi, vaikka näkisinkin hänet. Niin, sanoi Thomas Flanagan, kyllä hänen ehdotuksensa oli kovin mieletöntä. Olkoon hän kuinka tarkka tahansa, niin ei hän kumminkaan ole voinut välttää esteitä, ja parin kolmen päivän myöhästyminen riittää tekemään koko hänen yrityksensä tyhjäksi. Huomattava sekin on, lisäsi John Sullivan, ettemme ole saaneet vähintäkään tietoa hänestä, vaikka lennätinlankoja on joka paikassa, joiden kautta hän on kulkenut. Hän on hävinnyt, hyvät herrat, keskeytti Andrew Stewart, hän on hävinnyt sata kertaa. Sitä paitsi on tunnettua, että China, ainoa höyrylaiva, jolla hän olisi saattanut tulla Liverpooliin ajoissa, tuli perille eilen. Kas tässä matkustajain luettelo Sippin katsettessa, mutta siinä ei Phileas Foggin nimeä ole. Vaikka hänen matkansa olisi käynyt kuinka onnellisesti hyvänsä, niin tuskin hän on vielä Amerikassakaan. Minun luullakseni myöhästyy hän ainakin 20 päivää, niin että vanha lordi Albermarle kyllä pääsee viidestä tuhannesta punnastaan. Se on tietty se, vastasi Gauthier Ralph, ja huomenna näytämme Phileas Foggin, sekin Barin Brothersille. Nyt löi kello 8.40. Vielä viisi minuuttia, sanoi Andrew Stewart. Reformklubilaiset katsahtivat toisiinsa. Heidän sydämensä tykyttivät tavallista kovemmin, sillä uskalieimmillekin pelaajille oli peli jotenkin suuri. Mutta he eivät olleet asiasta tietävinänsäkään ja istuivat Samuel Fallentinin ehdotuksesta korttipöytään. Minä en luopuisi osastani neljästä tuhannesta punnasta, sanoi Andrew Stewart, en, vaikka minulle tarjottaisiin 3999. Kello näytti nyt 842. Pelaajat rupesivat lyömään korttia, mutta joka silmänräpäys he katsahtivat kelloon ja vaikka he olivat hyvinkin varmat voitostansa, niin tuntuivat heistä minuutit tavattoman pitkiltä. Kello on 8.43, sanoi Thomas Flanagan nostaessaan. Hiljaisuus vallitsi nyt klubin isossa salissa, mutta äkkiä alkoi ulkoa kuulua kovaa melua, huutoja ja rähinää. Kellon heiluri naksutti sekuntteja matemaattisen tarkasti. Kukin pelaaja luki itsekseen joka ainoan lerkkauksen. Kello on 8.44, sanoi John Sullivan äänellä, joka väen väkisinkin värisi. Minuutti vielä, niin veto on voitettu. Andrews Stewart ja hänen toverinsa eivät pelanneet enää. He lukivat sekuntteja. 40 sekunti ei vielä mitään. Viideskymmenes ei vieläkään. Kun viideskymmenes viides sekunti oli kulunut, kajahti ulkoa kuin ukkosen pauhu, rajuja käsien taputuksia, hurraahuutoja, kirouksia. Melu läheni lähenemistään. Pelaajat nousivat seisomaan. Kun viisari näytti 57 sekuntia, avautui salin ovi, ja 60 sekunti ei ollut vielä lyönyt, kun Phileas Fogg astui sisään perässään suuri väenpaljous, joka oli tunkeutunut klubin portista sisälle. Ja sitten kuului levollinen ääni. Tässä olen nyt, hyvät herrat. Luku 37 todistetaan, että ellei Phileas Fogg muuta voittanutkaan matkalansa, niin hän ainakin voitti onnen. Niin Phileas Fogg omassa persoonassaan. Lukija muistanee, että kello 8.30 illalla noin 25 tuntia sen jälkeen kuin matkustajat olivat tulleet Lontooseen, oli Paspartuu lähetetty ilmoittamaan pastori Samuel Wilsonille vihkimisestä, joka hänen tuli toimittaa seuraavana päivänä. Paspartuu läksi matkalle riemumielin. Hän meni suoraa tietä pastorin luo, mutta hänpä ei ollut kotona. Paspartuu arvattavasti jäi odottamaan ja saikin odottaa noin 20 minuuttia. Hän läksi pastorin talosta kello 8.30. Mutta minkä näköisenä? Tukka pörrössä, lakitta päin hän juoksi kuin surmaa pakoon, ei tosiaankaan vielä ole nähty miehen mennä huippaavan semmoista vauhtia. Hänellä ei saanut olla mitään esteitä, ja senpä tähden hän sysäsikin maahan kaikki, mitä vain eteen sattui. Kolmessa minuutissa hän oli ennättänyt takaisin taloon Saville Rovin varrella, ja melkein pakahtumaisillaan hän syöksyi Mr. Foggin huoneeseen. Hän ei saanut sanaakaan suustansa. Mikäs nyt? Mitä on tapahtunut? Kysyi Mr. Fogg. Isäntä. Änkytti paspartuu. Häät mahdotonta. Mahdotontako? Mahdotonta huomenna. Miksi niin? Siksi, että huomenna on sunnuntai. Maanantai virkkoi Mr. Fogg. Ei ole, sillä tänään on lauantai. Lauantaiko? Mahdotonta. Niin se nyt vaan on. Huusi paspartuu. Te olette erehtynyt päivän laskussa. Me tulimme 24 tuntia ennen kuin luulimmekaan, ja nyt ei ole enää kuin 10 minuuttia jäljellä. Paspartuu oli ottanut isäntänsä kauluksesta ja kuljetti häntä ulos vastustamat omalla voimalla. Phileas Fogg ei vastustellutkaan. Hän tuli ulos huoneestaan, talostaan, nousi paspartuun kanssa ajurin vaunuihin, lupasi kuskille 100 puntaa palkinnoksi, ja kun sitten oli ajettu kuoliaiksi kaksi koiraa ja kaadettu kumoon viidet, kuudet rattaat, tuli hän reformklubiin. Kello oli 8.45 hänen astuessaan isoon saliin. Phileas Fogg oli tosiaankin kulkenut maailman ympäri 80 päivässä. Phileas Fogg oli siis voittanut 20 000 puntaa. Mutta mitenkäs niin tarkka mies voi tuolla lailla erehtyä päivänlaskussa? Mistä se tuli, että hän luuli saapuneensa Lontooseen lauantaina joulukuun 21. päivä, vaikka olikin saapunut sinne jo perjantaina joulukuun 20. päivä, oltuaan siis matkalla ainoastaan 79 päivää? Kas tässä selitys ja varsin yksinkertainen. Phileas Fogg oli ajassa voittanut todellakin yhden päivän, siitä syystä vain, että hän oli kulkenut maailman ympäri itään päin. Kulkemalla länteen päin hän olisi päinvastoin menettänyt yhden päivän. Kun nimittäin Phileas Fogg kulki itään, siis vasten päivää, niin lyheni häneltä päivä joka asteella neljä minuuttia. Mitä kauemmaksi itään, sitä aikaisemmin siellä päivä nousee. Koska nyt maapallolla luetaan yhteensä 360 astetta, niin lyhenee aika maailman ympäri itään kulkeneelta 360 kertaa 4 minuuttia, joka juuri on 24 tuntia eli kokonainen vuorokausi. Toisin sanoen, Phileas Fogg itään päin kulkiessaan näki auringon nousevan 80 kertaa, sitä vastoin kuin hänen ystävillensä samalla aikaa aurinko oli noussut ainoastaan 79 kertaa. Sepä oli syynä, että reformklubilaiset odottivat häntä lauantaipäivänä, jota Phileas Fogg oli luullut sunnuntaiksi. Ja senpä olisi voinut osoittaa Paspartuun kuuluisa kellokin, joka aina vain kulki Lontoon horisontin mukaan, jos se olisi voinut osoittaa yhtä hyvin päivät kuin minuutit ja tunnitkin. Phileas Fogg oli siis voittanut 20 000 puntaa kun hän kumminkin oli matkalansa kuluttanut noin 19 000 puntaa, oli rahallinen tulos sangen vähäinen. Mutta niin kuin jo on sanottu, hän oli tällä verolla vain tarkoittanut väitteensä oikeaperäisyyttä eikä rahoja. Ja niinpä hän jakoikin jäljellä olevat tuhat puntaa rehellisen paspartuun ja kovaonnisen fiksin kesken, jolle hän ei suonut mitään pahaa. Järjestyksen vuoksi pidätti hän kumminkin palvelijansa palkasta sen summan, minkä kaasun palaminen 1920 tuntia oli maksanut. Samana iltana sanoi Mr. Fogg levollisena kuin ennenkin MRS Audalle. Suostutteko vielä tulemaan vaimokseni MRS? Mr. Fogg vastasi Auda Rouva, minun tulisi nyt oikeastaan tehdä sama kysymys teille. Te olitte varaton, nyt olette rikas. Suokaa anteeksi, MRS, tämä omaisuus on teidän. Jos ei teidän mieleenne olisi johtunut naimisliitto, niin ei paspartuu olisi tullut lähteneeksi pastori Samuel Wilsonin luokse, minä en olisi saanut tietää erehdyksestäni ja... Rakas Fileas! Rakas Auda! Vihkiäiset olivat tietysti seuraavana päivänä ja paspartuu ylpeänä ja ilosta loistain seisoi nuoren rouvan nuodemiehenä. Hänhän se oli pelastanut rouvan hengen, eikö hän sitten ollut ansainnut tätä kunniaa. Niin oli Fileas Fok voittanut vetonsa. Hän oli kulkenut maan ympäri 80 päivässä. Hän oli käyttänyt kaikkia mahdollisia kulkuneuvoja, postilaivoja, rautateitä, vuokravaunuja, purjeveneitä, kauppahöyrylaivoja, rekiveneitä, norsuja. Ja kaiken tämän ohella oli tuo omituinen gentlemanni ollut yhtä kylmäverinen ja säntiillinen. Entä sitten? Mitä hän oli kaikesta tästä voittanut? Ei niin mitään, sanottaneen. Olkoon niin, olkoon ei mitään, jos mitättömäksi voitoksi saattaa sanoa viehättävää vaimoa, joka, kun ei vain joku luulisi tätä mahdottomaksi, teki hänet onnellisimmaksi aviomieheksi. Eiköhän moni kenties kulkisi vähemmästäkin maailman ympäri.